yksinäisen tähden harhailija, Tzane Grey. Englannin kielestä The Lone Star Reinter suomentanut Väinö Nyman. Ensimmäinen osa Henki P.A.T. Torstai. Ensimmäinen luku. Se oli siis imeytynyt hänenkin veriinsä, tuo peritty taisteluvaisto, tuo pakottava tappamiskiihko. Hän oli Duanein, tuon vanhan teksasilaisen sotaisen suvun, viimeinen jäsen. Mutta ei hänen kuoleen isänsä muisto, eivät hänen hellääänisen äitinsä rukoukset eivätkä nyt hänen edessään seisovan enonsa varoituksetkaan olleet voineet pakottaa Buk Duanea täydellisesti toteamaan verensä synkkää ja kiihkeää kutsua. Sen oli päinvastoin aiheuttanut erään kummallisen, kolmena viime vuonna hänen mielessään voimistuneen tunteen uusiintuminen satakertaisesti voimakkaampana kuin ennen. Niin, Kalbain on kaupungissa täynnä huonoa viskyä ja hän hakee sinua. Toisti vanhempi mies vakavasti. Tämä on jo toinen kerta, mumisi duane, kuin itsekseen. Poikani, et voi välttää kohtausta. Poistu kaupungista, kunnes Kal selviää. Hän ei ahdistele sinua ollessaan selvällä päällä. Mutta mitä hän minusta oikeastaan tahtoo, kysyi duane. Loukata minua jälleen varmaankin. En siedä sitä toista kertaa hän on saanut kuumeen, joka on hyvin yleinen Teksasissa nykyjään, poikani. Hän haluaa näyttää ampumistaitoaan. Jos hän kohtaa sinut, koettaa hän tappaa sinut. Duane tunsi jälleen verensä virtaavan kuumemmin suonissaan. Se värisytti hänen sisäistä olentoaan kuin leimuavat liekit, jähmetyttäen hänet kummallisen tyyneksi jäähdyttyään. Tappaako minut? Mutta miksi, kysyi hän. Jumala kyllä tietää, että se tapahtuisi syyttä. Mutta tarvitaanko nykyjään ammuskelemiseen mitään todellista syytä? Eikö viisi paimenta tuolla Everalsissa ampunut toisiaan kuoliaksi riitauduttuaan vain mitättömästä seikasta? Eikä Kalilla ole mitään syytä rakastaa sinua. Hänen tyttönsä piti sinusta. Lopetin suhteen kuultuani, että tyttö on hänen. Tyttö arvatenkaan ei lopettanut mutta viis hänestä ja vaikuttimista. Kalon täällä ja hän on juuri sen verran juovuksissa, että hän voi olla ilkeä. Hän oikein palaa innosta saada tappaa jonkun, hän, kun on tuollainen kerskaileva revolverisankari. Hänestä tuntuisi mieluisalta, jos hänestä vain voitaisiin ajatella pahaa. Täällä on paljon hurjia paimenia, jotka haluavat tulla kuuluisiksi he kerskailevat nopealla ampumistaidollaan matkien Blandia, Kingfisheria, Hardinia ja muita kuuluisia henkipattoja ja uhkailevat liittyä Rio Granden rantamilla piileskeleviin rosvojoukkoihin. He nauravat seriffeille kerskailen, kuinka he tulevat kohtelemaan vartioita. Sinun ei totisesti tarvitse välittää paljonkaan kalista, jos vain kartat häntä. Tarkoitatte varmaankin, että minun pitäisi paeta, kysyi Duane ivallisesti sinun sijassasi en käsittäisi asiaa niinkään. Karta vain häntä. Buk en pelkää sitä, että kalvoisi voisi tehdä sinulle jotakin, vaikka tapaisittekin toisenne kaupungissa. Sinulla on isäsi silmä ja olet yhtä taitava ampujakin. Pelkään vain enimmän sitä, että tapat painin. Duone vaikeni punniten enonsa vakavia sanoja ja koettaen ymmärtää niiden merkityksen. Jos Texas vain joskus tointuu tämän tyhmän sodan seurauksista ja tappaa kaikki tuollaiset henkipatot, pitää jokaisen nuoren miehen olla varuillaan, jatkoi Eno. Olet kolme vuotias nyt ja erinomaisen hienon näköinen mies, joten sinun pitää hillitä luontoasi. Sinulla on mahdollisuuksia elämässä. Mutta jos rupeat ammuskelemaan ja tapat jonkun miehen, olet mennyttä kalua silloin tapat vielä toisenkin ja sama vanha tarina toistuu vain. Vartijat julistavat sinut joka tapauksessa henkipatoksi, koska he aikovat saattaa lain ja järjestyksen voimaan Teksasissakin. He eivät välitä lainkaan siitä, että kummallakin taistelijalla on ollut samanlaiset mahdollisuudet. Ellet antaudu, tapetaan sinut. Mutta jos taasen alistut siihen, viedään sinut vankilaan ja ehkä hirtetäänkin. Minua ei yirtetä milloinkaan, mumisi Duane synkästi. Niin minäkin luulen, vastasi vanhus. Käyttäytyisit kuin isäsi. Hän oli aina valmis ampumaan, liian valmis. Tällaisina aikoina, jolloin teksasilaiset vartijat koettavat saattaa lain voimaan, olisi isäsi karkoitettu joelle. Ja poikani, pelkään sinun olevan samanlaista ainesta etkö voi pidättäytyä, hillitä mieltäsi ja karttaa riitaa. Lopulta sinä kuitenkin saat itse kärsiä siitä enimmän. Isäsi kaatui katutaistelussa. Ja hänestä kerrottiin, että hän ampui pari kertaa senkin jälkeen, kuin luoti oli lävistänyt hänen sydämensä. Ajattele, millainen hirveä luonne sellaisella miehellä on, joka kykenee tekemään sen jos suonissasi virtaa samanlaista verta, älä anna sille milloinkaan valtaa. Kaikki sananne ovat aivan tosia, eno, vastasi Duane, mutta minulla ei ole muuta keinoa kuin paeta, mihin en aio alistua. Kalbain tovereineen on jo saanut minut näyttämään raukalta. Hän sanoo minun pelkäävän niin, etten uskalla tulla kohtaamaan häntä. Mies ei yksinkertaisesti voi sietää sellaista tässä maassa. Ja sitä paitsi ampuisi kalminua selkään jonakin päivänä, ellen mene häntä vastaan. No niin, mitä siis aiot tehdä? kysyi vanhempi mies. En ole päättänyt sitä vielä. Et, mutta päätöksesi näyttää kypsyvän hyvin nopeasti. Tuo kirottu lumous alkaa vaikuttaa sinussa. Olet niin erilainen tänään. Muistan kuinka ennen tavallisesti tulit äreäksi, suutuit ja puhuit hurjasti, enkä silloin milloinkaan pelännyt sinua paljonkaan. Mutta nyt sinä alat tulla kylmäksi, tyyneksi ja syvämietteiseksi, enkä pidä silmiesi nykyisestä ilmeestäkään, koska se muistuttaa minua isästäsi. Arvailen mitä isä sanoisi minulle tänään, jos hän olisi hengissä ja täällä, sanoi Duane. Mitä luulisit hänen sanovan? Mitä voisit odottaa mieheltä, joka ei milloinkaan vetänyt sormikasta oikeaan käteensä 20 vuoteen? No niin, hän ei ainakaan olisi tuhlannut sanoja. Isä ei ollut milloinkaan puhelias. Mutta hän olisi toiminut sitä enemmän. Ja minäkin lähden luullakseni kaupunkiin näyttäytymään Kalbainille. Sitten seurasi pitkä vaitiolo, jonka kuluessa duane istui alasluoduin katsein ja eno näytti vaipuvan surullisiin ajatuksiin tulevaisuudesta. Hetkisen kuluttua hän kääntyi duonen puoleen ilmein, joka ilmaisi alistumista, mutta oli kuitenkin sellainen, että siitä voitiin huomata heidän suonissaan virtaavan samaa verta. Sinulla on nopea hevonen, nopein tässä maassa minun tietääkseni. Tavattuasi Bainin kiiruhda kotiin sulon satulalaukkusi täyteen ja pidän hevosesi valmiina. Sanottuaan sen pyörähti hän kantapäällään mennen taloon ja jättäen duonen miettimään hänen omituisen puheensa merkitystä. Buck arvaili hetkisen kuluttua, oliko hän samaa mieltä kuin Eno hänen ja Bainin kohtaamisen seurauksista. Hänen ajatuksensa olivat epämääräiset. Mutta tehdessään lopullisen päätöksen, että hän sittenkin haluaa mennä kohtaamaan bainia, joutui hän sellaisen tunteiden kuohun valtaan, kuin hän olisi kiemurellut tuskissa. Kaikki oli kuitenkin sisällistä hänen rinnassaan kumpuilevaa taistelua, koska hänen kätensä oli vakava kuin kallio ja koska hän ei tuntenut minkään muunkaan ruumiinsa lihaksen värähtävänkään. Hän ei pelännyt painia eikä ketään toistakaan miestä, vaan epämääräisesti itseään ja itsessään piilevää kummallista voimaa, joka pani hänet miettimään ja pudistelemaan päätään. Tuntui aivan siltä kuin hänellä ei olisi ollut mitään sanomista tähän asiaan. Hän näytti olevan hyvin vastahakoinen lähtemään, mutta jokin ääni, jokin kaukainen henki, jokin, mistä hän ei ollut vastuunalainen, pakotti hänet menemään. Tätä hetkeä Duanen elämässä voitiin verrata vuosikausia kestävään todelliseen elämään, ja sen kuluessa hänestä kehittyi ajatteleva mies. Hän meni taloon kiinnittäen uumilleen vyön revolvereineen. Revolveri oli Colt .45, kuudesti laukeava raskas asennosuluisine perineen. Hän oli kuljettanut sitä mukanaan viisi vuotta. Ennen oli hänen isänsä käyttänyt sitä. Norsunluiseen perään oli kaiverrettu monta koloa. Juuri tällä revolverilla oli hänen isänsä ampunut vielä kaksi kertaa saatuaan luodin sydämeensä, ja hänen kätensä oli jäykistynyt niin lujaan sen ympärille kuolettavassa otteessaan, että muiden oli ollut pakko vääntää auki hänen sormensa. Sitä ei oltu sen jälkeen kuin se oli joutunut Duanen haltuun kohdistettu milloinkaan ketään ihmistä vastaan, mutta aseen kylmä kirkas kiilto ilmaisi kyllä, kuinka sitä oli käytetty. Duane voi vetäistä sen esille kuvaamattoman nopeasti ja katkaista sillä parinkymmenen jalan päästä syrjälleen asetetun kortin. Hän halusi karttaa äitinsä tapaamista. Sitten hän muistikin, että äiti onneksi olikin poissa kotoa. Hän meni pihalle ja käveli polkua pitkin porttia kohti. Ilma oli turvillaan kukkien tuoksua ja lintujen laulua. Kauempana tiellä keskusteli muudan naapurivaimo erään vankkureissaan seisovan maalaisen kanssa. He sanoivat jotakin hänellekin ja hän kuuli sanat, mutta ei vastannut. Sen jälkeen hän alkoi kävellä tietä pitkin kaupunkiin päin. Velston oli vielä pieni kaupunki, mutta tärkeä tämän suuren valtion epävarmimman osan asutus, koska se oli ainoa kauppakeskus monen sadan penikulman laajuisella alueella. Sen pääkadun varrella oli noin 50 rakennusta, kivistä, lankuista, enimmäkseen kuitenkin tiilistä kyhättyjä, ja kolmas osa niistä, kaikki varakkaimilta näyttävät, olivat kapakoita. Duane kääntyi tieltä tälle kadulle. Se oli leveä kiinipitopaalujen, satuloitujen hevosten ja erilaisten ajopelien reunustama kujanne. Duonen silmät kohdistuivat kadulle nähden kaiken yhdellä silmäyksellä ja erittäinkin henkilöt, jotka kuljeskelivat verkalleen sinne tänne. Ei ainoatakaan paimenta ollut näkyvissä. Hän hidastutti kulkuaan ja saavuttuaan S.O.L. Vaiten talon edustalle, jossa oli ensimmäinen kapakka, hän käveli jo hitaasti. Useat ihmiset puhuttelivat häntä kääntyen katsomaan taakseen sivutettuaan hänet. Hän pysähtyi vaiten kapakan ovelle, katsoi tarkkaavaisesti siellä olijoita ja meni sisään. Kapakka oli suuri ja viileä, täynnä miehiä, melua ja savua. Hälinä hiljeni hänen astuessaan sisään ja sitä seuranneen hiljaisuuden rikkoi hetkisen kuluttua korttipöydälle putoilevien meksikolaisten hopeadollarien kilinä. Tarjoilupöydän takana seisova SOL vait suoristautui huomatessaan Duanen ja kumartui sitten puhumatta sanaakaan pesemään lasia. Kaikkien silmät, paitsi meksikolaisten pelaajien, olivat kohdistuneet Duaneen terävinä, miettiväisinä ja kysyvinä. Nämä miehet tiesivät Bainin etsivän riitaa ja olivat ehkä kuulleet hänen kerskailunsa. Mutta mikä olikaan Duanen tarkoitus? Muutamat paimenet ja läsnä olevat karjanomistajat katsahtivat toisiinsa. Miehet, joilla kaikilla oli revolverit vyössään, olivat arvostelleet Duanen erehtymättömällä teksasilaisella vaistolla. Duanen näytti olevan isänsä poika. Sen jälkeen miehet tervehtivät häntä palaten juomiensa ja korttiensa ääreen. S.O.L. vait laski suuret punaiset kätensä tarjoilupöydälle. Hän oli kookas, romuluinen, Texasilainen pitkine, vahattuine, teräväkärkisine viiksineen. Päivää, Buck, tervehti hän duonea. Hän puhui huolettomasti kääntäen synkän katseensa hetkiseksi syrjään. Päivää, SOL, vastasi duone hitaasti. Kuulin erään herrasmiehen hakeneen minua kovasti täältä kaupungista. Olet kuullut oikein, Buck, vastasi Vait. Hän tuli tänne noin tunti sitten ja oli varmasti raivoissaan himoten verta. Uskoi minulle kahden kesken erään määrätyn henkilön lahjoittaneen sinulle valkoisen silkkihuivin ja vannoi helvetin nimessä vievänsä sen kotiinsa punaiseksi värjättynä. Onko hänellä ketään toveria? On Burt Sam Outkalt ja eräs pieni paimen, jota en ole milloinkaan nähnyt. He kaikki koettivat houkutella häntä lähtemään pois kaupungista mutta hän on katsonut liian syvälle lasiin, Buk, ja aikoo jäädä tänne pitemmäksi aikaa. Miksi ei Oaks pistä häntä putkaan, jos hän kerran käyttäytyy niin hillittömästi? Oaks on poistunut kaupungista vartijainsa kanssa. Flesherin karjakartano on toistamiseen ryöstetty. Kingfisherin joukko on luultavasti syyllinen siihen. Kaupunki on sen vuoksi aivan turvaton. Duane meni karulle luoden katseensa kummallekin suunnalle. Hän käveli pitkän korttelin päästä päähän kohdaten paljon ihmisiä, maanviljelijöitä, karjanomistajia, konttoristeja, kauppiaita, meksikolaisia, paimenia ja naisia. Tuntui kummalliselta, että hän kääntyessään takaisin huomasi kadun melkein tyhjäksi. Hän ei ehtinyt vielä kulkea sataakaan metriä, kun katu oli kokonaan autio. Vain oviaukoista ja nurkkien takaa näkyi muutamia päitä. Velstonin pääkadulla olivat tällaiset tilanteet tavallisia harva se päivä. Jos nyt teksasilaiset tappelevat vaistosta, niin yhtä vaistomaisesti he käsittävät kummallisen äkkiä alkavan revolverinäytelmän merkit. Kuvutkaan eivät voineet levitä niin nopeasti. Vähemmän kuin kymmenen minuutin kuluttua tiesi jokainen ihminen, joka oli ollut kadulla tahikaupoissa, kaupoissa, että Buk Duane oli tullut kohtaamaan vihollistaan. Duane jatkoi matkaansa. Kun hän saapui noin 50 askeleen päähän eräästä kapakasta, suuntasi hän kulkunsa kadun keskelle, seisoi siinä hetkisen ja käveli sitten eteenpäin palaten takaisin käytävälle. Hän kulki siten korttelin päähän saakka. S.O.L. White seisoi kapakkansa ovella. Buck, annan sinulle hienon viittauksen, sanoi hän nopeasti hiljaisella äänellä. Kalbain on juuri Everalin kapakassa. Jos hän etsii sinua niin kovasti kuin hän kerskailee, näyttää hän sen kyllä siellä. Duane meni karun poikki lähtien kävelemään sitä alaspäin. Huolimatta vaiten ilmoituksesta hän oli varovainen sivuuttaen hitaasti jokaisen oven. Mutta ei mitään tapahtunut ja hän sai kulkea melkein korttelin päähän asti näkemättä ketään. Everallin kapakka oli kulmassa. Duane tiesi olevansa kylmä ja tyyni. Hän tunsi kummallista raivoa, mikä pani hänet toivomaan, että hän voisi oikein rientää eteenpäin. Ja kummallisinta oli, että hän tuntui ikävöivän tätä tapaamista enemmän kuin mitään muuta milloinkaan ennen. Mutta vaikka hänen tunteensa olivatkin herkät, tunsi hänne kuitenkin kuin unessa. Ennen saapumistaan Everallin kapakan luo hän kuuli kovia ääniä, joista varsinkin muudan oli kimakampi muita. Sitten kiepsahti lyhyt ovi ulospäin kuin kiihkeän käden työntämänä. Muudan vääräjalkainen paimen, jolla oli jalassaan villaiset säärystimet, hyökkäsi käytävälle. Nähdessään duonen hän kuin ponnahti ilmaan ja huudahti hurjasti. Duone pysähtyi paikalleen käytävän ulkoreunalle ehkä noin tusinan askeleen päähän Everallin ovesta. Jos pain oli juovuksissa, ei hän näyttänyt sitä liikkeissään. Hän horjui eteenpäin lyhentäen nopeasti välimatkaa. Punaisena, hikisenä, puku epäjärjestyksessä, hatuttomin päin ja kasvot mitä pahan suovimman ilmeen vääristäminä hän oli hurjan ja tuhoainustavan näköinen. Hän oli kerran ennenkin tappanut miehen ja se voitiin huomata hänen käytöksestään. Hän oli ojentanut kätensä eteenpäin, pitäen oikeaa kättään hieman vasempaa alempana. Hän purki raivoaan jokaisella askeleellaan kiroillen enimmäkseen. Vähitellen hän hiljensi käyntiään pysähtyen vihdoin kokonaan. Miehet olivat nyt toisistaan ainakin viiden kolmatta askeleen päässä. Eikö mikään voi pakottaa sinua vetäisemään, senkin huusi hän kiivaasti. Odotan vain sinua, Kall vastasi Duane. Bainin oikea käsi jäykistyi ja liikahti. Duane vetäisi revolverinsa esille, kuten joku poika heittää pallon salateitse temppu, jonka hänen isänsä oli opettanut hänelle. Hän ampui pari kertaa ja laukaukset kuulostivat melkein kuin yhdeltä. Bainin suurikolt kolt paukahti sen ollessa vielä suunnattuna maahan samalla, kun Bain alkoi kaatua. Hänen luotinsa pölähdytti ilmaan soraa ja tomua duonen jalkojen juuresta. Kal kaatui rentonaan vääntelehtimättä. Kaikki muuttui silmänräpäyksessä todellisuudeksi duonelle. Hän lähestyi pitäen revolveriaan valmiina Bainin pienimmänkin liikkeen varalta mutta vain makasi selällään eivätkä hänen ruumiin osistaan liikkuneet muut kuin rinta ja silmät. Kuinka kummallisesti puna oli haihtunutkaan hänen kasvoistaan, samoin kuin vääristyminenkin. Paholainen, joka oli näyttäytynyt painissa, oli karkoitettu. Hän oli selvä ja tajuissaan. Hän koetti puhua, mutta ei voinut. Hänen silmänsä ilmaisivat jotakin säälittävän inhimillistä. Ne muuttuivat, pyörivät kuopissaan ja jäykistyivät liikkumattomiksi. Duane veti syvään henkeään pisteen revolverinsa takaisin huotraan. Hän tunsi olevansa kylmä, tyyni ja iloinen, että riita oli päättynyt. Vain yksi kiihkeä huudahdus purkautui hänen huuliltaan. Sellainen houkka, sanoi hän. Kohottaessaan katseensa hän huomasi miehiä ympärillään. Suoraan keskelle sanoi muudan. Eräs toinen paimen, joka nähtävästi oli juuri poistunut pelipöydästä, kumartui aukaisten bainin paidan. Hänellä oli pataassa kädessään. Hän laski sen bainin rinnalle ja kortin musta kuvio peitti täydellisesti bainin sydämen yläpuolella olevat luodin reijät. Duane kääntyi kiiruhtain pois. Hän kuuli erään toisen miehen sanovan. Kalsai sai nyt varmasti ansioittensa mukaan. Buck Duanen ensimmäinen revolverileikki. Poika on samanlainen kuin isäkin. Toinen luku. Se ajatus toistui Alin omaan Duanen mielessä, että hän olisi voinut säästää itseään kuvittelujensa aiheuttamalta järkytykseltä, koska hän oli ajatellut, että ihmisen tappaminen olisi jotakin hirveätä. Hän ei tuntenut mitään sellaista nyt. Hän oli vain vapauttanut yhteiskunnan eräästä juopottelevasta, kerskailevasta ja riidanhaluisesta paimenesta. Kun hän saapui kotinsa portille ja näki enonsa seisovan pihalla vireän hevosen vieressä, jonka selkään oli kiinnitetty satula, matkapullo, suopunki ja muut matkatavarat, vapisutti hänen mieltään kumma järkytys. Hän ei ollut tähän saakka muistanutkaan tekonsa seurauksia, mutta nähdessään nyt hevosensa ja katsoessaan enoaan palautti hän mieleensä sen tosiseikan, että hänen oli lähdettävä pakosalle ja silloin hän suuttui järjettömästi. Millainen kirottu houkkio huudahti hän kiihkeästi. Bainin kohtaaminen ei ollut juuri mitään, Kim Eno. Hän ampui vain saappaani pölyiseksi, siinä kaikki ja sen vuoksi on minun nyt pakko lähteä pakoon. Poikani, sinä siis tapoit hänet, kysyi Eno käheästi. Kyllä. Seisoin kumarassa hänen vieressään ja näin hänen kuolevan. Meettelin, kuten minunkin suhteeni olisi menetelty. Tiesin sen. Olen jo kauan aavistanut tätä. Mutta nyt emme voi ruveta itkemään vuodatettua verta sinun on poistuttava kaupungista ja maan tästä osasta. Entä äiti, huudahti Duane. Hän on poissa kotoa etkä voi odottaa. Kerron hänelle sen, mitä hän on aina pelännyt. Duane istuutui äkkiä peittäen kasvonsa käsillään. Hyvä Jumala! Eno, mitä olenkaan tehnyt. Hänen leveät hartiansa tärisivät. Kuuntele, poikani ja muista sanani, vastasi vanhempi mies vakavasti. Älä unhota tätä milloinkaan. Sinua ei voida syyttää. Olen iloinen nähdessäni sinun suhtautuvan tähän näin, koska luulen, ettei sinusta milloinkaan tule kovaa eikä tunteetonta. Sinua ei voida syyttää. Tämä on Teksasia. Olet isäsi poika ja nämä ovat hurjia aikoja. Laki, kuten vartijat sitä nyt sovelluttavat, ei voi muuttaa elämää täällä toisenlaiseksi minuutissa. Äidilläsikin, joka on hyvä ja uskollinen nainen, on ollut osansa sinun muodostamisessasi sellaiseksi kuin nyt olet. Sillä hänkin kuuluu uranuurtajiin, noihin tämän valtion taisteleviin uranuurtajiin. Nuo hurjat ajat ennen syntymääsi kehittivät hänessä vaiston taisteluun elämänsä ja lastensa puolesta, ja tämä vaisto on nyt tullut esille sinussa. Kuluu vielä monta vuotta ennen kuin se haihtuu olemattomiin Teksasissa syntyneiden poikien luonteesta. Olen murhaaja, sanoi Duane väristen. Et, poikani, et ollenkaan. Eikä sinusta sellaista milloinkaan tulekaan. Mutta sinusta tulee nyt pakostakin henkipatto, kunnes ajat muuttuvat sellaisiksi, että voit palata kotiin. Henkipattoko? Niin juuri. Jos sinulla olisi rahaa ja vaikutusvaltaa, uskaltaisimme ehkä ryhtyä oikeudenkäyntiin. Mutta sinulla ei ole kumpaakaan. Eikä bakli duanen sovi nousta mestauslavalle eikä mennä vankilaan suuntaa kulkusi asumaattomille seuduille ja mihin ikinä menetkin ja mitä ikinä tehnetkin, ole mies. Elä rehellisesti, jos se vain on mahdollista, mutta ellei se käy päinsä, koeta olla niin rehellinen kuin suinkin vain voit. Ja jos sinun on pakko elää muiden henkipattojen joukossa, älä koetakaan muuttua kehnoksi. Siellä on henkipattoja, jotka eivät ole kokonaan turmeltuneita, useita, joiden on ollut pakko paeta joelle samanlaisesta syystä kuin sinunkin. Tultuasi noiden miesten joukkoon vältä riitaa. Älä juo äläkä pelaa. Minun ei luullakseni tarvitse sanoa sinulle, mitä sinun on tehtävä revolverileikin alkaessa, mitä tuskin voinet välttää. Et voi palata kotiisi. Kun tämä asia unhotetaan, jos sellainen aika nyt milloinkaan koittaakaan, lähetän sanan sinulle tuonne asumat omaan maahan. Saat sen kyllä kuulla joskus. Siinä kaikki. Muista käyttäytyä kuin mies. Hyvästi. Duane tarttui enonsa käteen kostein silmin ja kuristava tunne kurkussaan sanoi hän vanhukselle sanattomat jäähyväiset. Sitten hän hyppäsi kahdareisin mastansa selkään ratsastaen pois kaupungista. Niin nopeasti kuin oli sopusoinnussa hevosen säästämisen kanssa pisti Duane 15 tai 18 penikulman pituisen välimatkan taakseen. Sitten hän hidastutti vauhtiaan tarvitsematta kiinnittää enää koko huomiotaan ratsastukseen. Hän sivuutti monta karjakartanoa ja ihmiset näkivät hänet. Se ei miellyttänyt häntä, ja hän kääntyikin sen vuoksi eräälle seudun halki halkivievälle vanhalle tielle. Ympäristö oli lakea tasankoa siellä täällä kasvavine surkastuneine meskuitepensaineen ja okaisine kaktuksineen. Silloin tällöin hän näki kauempana maataloita kumpuja. Hän oli metsästellyt usein näillä seuduilla ja tiesi, mistä hän löytäisi ruohoa ja vettä. Kun hän saapui tälle korkeammalle maastolle, ei hän kuitenkaan pysähtynyt ensimmäiseen sopivaan leiripaikkaan, vaan jatkoi yhä matkaansa. Äkkiä hän saapui erään kukkulan laelle ja näki alapuolellaan laajan alueen sitä ympäröivää seutua. Se oli yhtä harmaan yksitoikkoista kuin sekin alue, jonka poikki hän oli jo kulkenut. Hän näytti haluavan katsella suurien etäisyyksien taakse, nähdä vilahduksen tuosta laajasta erämaasta, joka sijaitsi jossakin tuolla kauempana lounaassa. Aurinko alkoi jo laskea, kun hän päätti pystyttää leirinsä erääseen sattumalta huomaamaansa miellyttävään paikkaan. Hän talutti hevosen juomaan ja alkoi sitten hakea matalasta laaksosta sopivaa yöpaikkaa. Sitä tehdessään hän sivuutti monta vanhaa sellaista, jotka hän vielä hyvin muisti. Ne eivät kuitenkaan miellyttäneet häntä nyt, vaikka hänessä tapahtuneen muutoksen merkitys ei johtunut ollenkaan hetken vaikutteesta. Vihdoin hän löysi muutaman eristetyn nurkkauksen tiheiden meskuitepensaiden ja tammien varjosta melkoisen matkan päässä vanhasta tiestä. Hän irroitti satulan ja kuorman hevosensa selästä etsien tavaroittensa joukosta liekaköyttä, mutta nähtyään, ettei Eno ollut huomannutkaan panna sellaista mukaan, hän muisti äkkiä, että hän harvoin käyttikin sellaista eikä milloinkaan tälle hevoselle. Hän katkaisi suopungistaan muutamien jalkojen pituisen palaset turvautuen siihen. Hevonen, joka ei ollut tottunut sellaiseen vapauden rajoittamiseen, oli ajettava laitumelle. Duane sytytti pienen nuotion, valmisti ja söi illallisensa. Tehtyään sen ja siten lopetettuaan päivän työt hän istuutui ja täytti piippunsa. Hämärä oli jo synkistynyt pimeydeksi. Muutamat heikosti tuikkivat tähdet alkoivat juuri näyttäytyä taivaalla kirkastuen vähitellen. Satakielten iltalaulu kuulosti hänen korvissaan kovemmalta kuin hyönteisten yhtämittainen surina. Linnut lopettivat kuitenkin hetkisen kuluttua viserryksensä ja sitten kävi hiljaisuus huomattavammaksi. Kun yö saapui ja paikka alkoi tuntua enemmän eristetyltä ja yksinäiseltä, tunsi Duane huojennusta. Hän huomasi äkkiä olevansa hermostunut, valpas ja uneton. Tämä hämmästytti häntä ja hän alkoi muistella viime töitään ja niiden vaikutteita. Tällainen yhden päivän aiheuttama muutos saatti hänet kokonaan ymmälle hänestä joka ennen oli ollut vapaa, huoleton ja onnellinen erittäinkin ollessaan yksinään luonnon helmassa, oli muutamina lyhyinä tunteina tullut synkkä, vakava ja ennakkoluuloinen. Hiljaisuus, joka ennen oli hänestä tuntunut niin suloiselta, ei merkinnyt hänelle ainakaan nyt mitään muuta kuin että siitä oli nyt tullut jonkinlainen apukeino, jonka avulla hän paremmin saattoi kuulla takaa ajajien äänet. Yksinäisyys, yö ja erämaa, jotka olivat aina tuntuneet hänestä kauniilta, aiheuttivat nyt vain sellaisen tunteen, että hän ainakin tällä haavaa oli turvassa. Hän vahti, kuunteli ja ajatteli. Hän tunsi olevansa väsynyt, mutta ei halunnut silti nukkua. Hän aikoi lähteä liikkeelle aamun sarastaessa ja suunnata kulkunsa lounasta kohti. Oliko hänellä mitään päämäärää? Jos oli, oli se yhtä epämääräinen kuin hänen tietonsa tuosta laajasta Rio Granden varrella sijaitsevasta meskuitepensaita kasvavasta kallioisesta erämaasta. Jostakin sieltä löytäisi ehkä hänkin pakopaikan, sillä hän oli lähtenyt pakoon lain kouraa ja muuttunut henkipatoksi. Ja siihen aikaan henkipatoksi joutuminen merkitsi ikuista valppautta. Hänellä ei tulisi olemaan mitään kotia, ei lepoa eikä tyytyväisyyttä, eikä hän voisi elää sellaista elämää, mikä olisi elämisen arvoista. Hänen täytyisi kuluttaa aikansa yksinäisyydessä tahi liittyä samanlaisten pahantekijöiden joukkoon kuin hän itsekin oli. Ja jos hän aikoisi työskennellä elääkseen rehellisesti, pitäisi hänen silti salata henkilöllisyytensä ja antautua vaaraan, että hänet tunnettaisiin ja ellei hän saisi työskennellä jossakin kaukana sijaitsevassa karjakartanossa, niin kuinka hän eläisi. Varasteleminen tuntuisi hänestä inhoittavalta. Tulevaisuus tuntui muutenkin tarpeeksi harmaalta ja vakavalta. Ja hän oli vasta kolme kolmatta vuotias. Miksi oli hänet pakotettu alkamaan viettää tällaista kovaa elämää? Tämä katkera kysymys tuntui synnyttävän kummallista kylmyyttä, joka lähti kiertämään hänen suonissaan. Mikä häntä oikeastaan vaivasikaan hän kohensi palamat omia meskuiteoksia niin, että ne leimahtivat viimeiseen lepattavaan liekkiin. Häntä vilusti ja jostakin syystä hän halusi hieman valoa. Pimeyden musta ympyrä painosti häntä sulkeutuessaan hänen ympärilleen. Äkkiä hän istui supisuorana ja jähmettyi siihen asentoon. Hän oli kuullut askelia. Ne kuuluivat hänen takaansa, ei, vaan sivulta. Joku oli siellä. Hän pakotti kätensä tarttumaan revolveriin, jolloin kylmään teräkseen koskettaminen aiheutti toisen jäätävän järkytyksen. Sitten hän odotti. Mutta kaikki oli hiljaista, niin hiljaista kuin vain Erämaan laaksossa voi olla tuulen humistessa hiljaa meskuitepensaikossa. Oliko hän kuullutkaan askelia? hän alkoi hengittää vapaammin jälleen. Mutta mikä hänen nuotiotaan oikeastaan vaivasikaan sen valo oli muuttunut kummallisen viheriäksi loistoksi ja näytti leijailevan pois uloimmaisten varjojen luo. Duane ei kuullut askelia eikä nähnyt mitään liikettä, mutta kuitenkin valvoi joku toinenkin tämän saman nuotion ääressä. Ja Duane näkikin hänet. Hän makasi tuolla viherien loiston keskellä suorana, liikkumattomana ja kuolevana. Kalbain. Hänen kasvonsa näkyivät ihmeellisen selvästi, selvemmin kuin mikään kohokuvakivi ja tarkemmin piirrettyinä kuin mikään kuva. Ne olivat iankaikkisuuden kynnyksellä pehmenneet kovat kasvot. Auringon aiheuttama punertava päivettyminen, juopottelun jättämät raat ja bainille niin luonteenomaiset hurjuuden ja vihan merkit olivat hävinneet olemattomiin. Nuo kasvot edustivat erilaista bainia näyttäen kaiken sen, mikä hänessä oli ollut inhimillistä ja mikä nyt haihtui yhtä nopeasti kuin kasvot kalpenivat. Huulet halusivat sanoa jotakin, mutta eivät jaksaneet. Silmät näyttivät tuskaallisen miettiväisiltä ne paljastivat sen, mikä olisi ehkä ollut mahdollista tälle miehelle, jos hän olisi saanut elää, että hän oli huomannut erehdyksensä liian myöhään. Sitten ne pyörivät kuopissaan, muuttuivat lasimaisiksi ja sulkeutuivat kuolemaan. Tämä ahdistava näky haihtui pusertain kylmän hien duonen otsalta ja pakottaen katumuksen jäytämään hänen elinvoimiaan, samalla kuin se pani hänet toteamaan kirouksen, jonka alaiseksi hän oli joutunut. Hän käsitti, ettei hän milloinkaan voisi karkoittaa silmistään tätä harhanäkyä. Hän muisti, kuinka syyttävän rikoksen raivottaret olivat alituisesti ahdistaneet hänen isäänsä, kuinka isä ei milloinkaan ollut voinut unhottaa työssään eikä nukkuessaankaan niitä miehiä, jotka hän oli tappanut. Oli jo myöhäinen, kun duonen ajatukset sallivat hänen nukkua, mutta sitten ahdistivat unet häntä. Aamulla hän nousi niin varhain, ettei hän tahtonut mitenkään harmaassa hämärässä löytää hevostaankaan. Päivä oli juuri koittanut, kun hän jälleen lähti ratsastamaan vanhaa tietä. Hän ratsasti koko aamun pysähtyen erääseen varjoisaan paikkaan lepäämään ja syöttämään hevostaan. Iltapäivällä hän lähti jatkamaan matkaansa tietä pitkin ajaen hidasta hölkkää. Seutu muuttui yhä villimmäksi. Paljaat rosoiset vuoret rikkoivat tasaisen, yksitoikkoisen taivaanrannan. Noin kolmen aikaan iltapäivällä hän saapui muutamalle pienelle joelle, entisten metsästysmaittensa rajalle. Hänen päätöksensä jatkaa matkaa vastavirtaa ainakin vähän aikaa johtui kahdestakin syystä, joen kummallakin puolella oli korkeita lentohiekkatöyryjä ja hänestä tuntui hyvin vastenmieliseltä mennä sen yli noihin seutuihin, missä jo paljas hänen läsnäolonsa olisi ilmaissut hänet merkityksi mieheksi. Alavammat maat, joiden halki joki kiemurteli lounasta kohti, tuntuivat hänestä houkuttelevammilta kuin erämaa, jonka läpi hän oli jo kulkenut. Lopun päivästä hän ratsasti verkalleen vastavirtaan. Auringon laskiessa hän tunkeutui pajukon ja pumpulipuumetsikön läpi viettääkseen yönsä jossakin. Hänestä tuntui kuin hän tässä yksinäisessä paikassa saisi olla huoleton ja tyytyväinen. Mutta niin ei käynytkään. Jokainen tunne ja kuvittelu, joita hän oli saanut kokea edellisenä yönä, palasivat nyt takaisin vielä elävämpinä muiden uusien yhtä eloisten ja värikkäiden kuvitelmien kanssa. Matkustelemalla ja leiriytymällä tähän tapaan hän kulutti vielä kolme päivää, joiden kuluessa hän kulki lukemattomin polkujen ja yhden tien yli, jota pitkin oli aivan nykyjään ajettu karjaa, varastettua karjaa varmaankin. Tämä aika kulutti hänen ruokavarojaan, paitsi suolaa, pippuria, kahvia ja sokeria, joita hänellä oli suuret määrät mukanaan. Viidakossa oli kyllä antilooppeja, mutta koska hän ei päässyt niitä niin lähelle, että olisi voinut tappaa jonkun revolverillaan, täytyi hänen tyytyä kanineihin. Hän tiesi, että hänen oli pakko totuttautua niukkaan ravintoon, koska se varmasti tulisi olemaan hänen osanaan. Jossakin tämän joen yläjuoksun varrella oli muudan Hunsville-niminen kylä. Sinne oli Velstonista noin sata penikulmaa ja se oli hyvin tunnettu koko lounaisessa Teksasissa. Hän ei ollut milloinkaan käynyt siellä. Seikka oli nimittäin se, että kylän maine oli niin huono, että kunnialliset matkustajat kiesivät sen aina kaukaa. Duonella oli melkoisesti rahaa hallussaan ja hän päätti käväistä Hunsvillessä, jos vain voisi löytää sen ja ostaa sieltä ruokavaroja. Seuraavana päivänä iltapuhteella hän saapui tielle, jonka otaksui johtavan kylään. Mutta hiekassa oli paljon tuoreita hevosten jälkiä ja ne panivat hänet ajattelemaan. Hän lähti kuitenkin ratsastamaan tietä pitkin edeten hyvin varovaisesti. Eikä hän ollutkaan päässyt vielä kauaksi, kun kuuli nopeaa kavioiden kapsetta. Se kuului hänen takaansa. Pimenevässä hämärässä hän ei kyennyt näkemään pitkältikään taaksepäin tietä pitkin. Äänet varoittivat häntä kuitenkin siitä, että nämä ratsastajat, keitä he sitten lienevätkin olleet, olivat jo päässeet lähemmäksi häntä kuin hänelle oli mieluista. Matkan jatkamista tietä pitkin ei voitu enää ajatellakaan, minkä vuoksi hän ratsasti vähän matkaa meskuitepensaikkoon pysähtyen sinne toivoen, ettei häntä nähtäisi eikä kuultaisi. Koska hän nyt oli pakolainen, tuntui jokainen ihminen hänestä viholliselta ja takaa ajajalta. Ratsastajat lähestyivät nopeasti. Hetkisen kuluttua he jo olivat aivan duonen kohdalla niin lähellä, että hän kuuli satuloiden ja kannusten kilinän hän meni varmasti joen yli alempana, sanoi muudan mies. Olet ehkä oikeassa, Bill. Hän livahti käsistämme, vastasi toinen. Miehet olivat siis vartioita tahi karjanomistajia, jotka ajoivat takaa jotakin pakolaista. Tämä huomio värisytti duonea kummallisesti. Miehet eivät varmaankaan etsineet häntä. Mutta heidän läheisyytensä aiheuttama tunne oli samanlainen kuin jos hän juuri olisi ollut tämä takaa ajettu mies. Hän pidätti henkeään, puri hampaansa yhteen ja siveli kädellään rauhoittavasti hevostaan. Äkkiä hän huomasi ratsastajien pysähtyneen. Miehet kuiskailivat keskenään. Hän voi juuri erottaa yhteen paikkaan kokoutuneen tumman ryhmän. Mikä oli pakottanut heidät pysähtymään niin epäilevinä? Olet erehtynyt, Bill sanoi muuden hiljaa, mutta selvästi. Tuntuu oikein naurettavalta, että olit kuulevinasi hevosen hengitystä. Olet sinä koko vartija. Ja olet vannonut varmaankin helvetin nimessä ampuvasi tuon rosvon. Lähdetään nyt vain kotiin syömään. Kyllä, kunhan ensin vilkaisen hiekkaan, vastasi Billiksi kutsuttu mies. Duane kuuli kannusten kilahtavan teräsjalustimiin ja erotti tömähdyksen miehen saappaitten jysähtäessä maahan. Seurasi lyhyt vaitiolo, jonka sitten rikkoi kiihkeä huudahdus. Duane ei odottanut kauempaa. Miehet olivat löytäneet hänen jälkensä. Hän kannusti hevosensa suoraan pensaikkoon. Toisen rasahtavan laukan jälkeen kuului tieltä huutoja ja sitten laukauksia. Duane kuuli erään luodin viheltävän korvansa vieritse, ja kun se sattui oksaan, muuttui sen ääni kummallisen laulavaksi. Laukaukset ja läheltä ohiviheltänyt lyijyluoti synnyttivät Duanen mielessä äkkiä kiivaan vihan, joka kehittyi sellaiseksi kiihkoksi, että sitä oli melkein mahdotonta hillitä. Hänen täytyi päästä pakoon ja kuitenkin tuntui se hänestä samantekevältä, pääsikö hän vai ei. Jokin kohtalokas ääni kehoitti häntä pysähtymään ja vastaamaan noiden miesten tuleen. Ratsastettuaan parisataa metriä hän kohottautui satulanupin varasta, johon hän oli nojautunut väistääkseen oksia, ja koetti ruveta ohjaamaan hevostaan. Meskuitepensaitten ja pumpulipuiden varjossa oli hänen hyvin vaikea löytää aukea maata, mutta hän onnistui kuitenkin niin hyvin ja aiheutti niin vähän melua, että hän vähitellen etääntyi yhä kauemmaksi takaa ajajistaan. Niesten hevosten kavioiden kapse, kun ne tunkeutuivat pensaikkoon, lakkasi kuulumasta. Duanekin pysähdytti hevosensa ja kuunteli. Hän oli jättänyt heidät jälkeensä. Miehet leiriytyisivät varmaankin jonnekin odottamaan aamunkoittoa ja sitten seuraisivat hänen jälkiään. Hän lähti jälleen jatkamaan matkaansa antaen hevosensa kävellä ja katsoen tarkasti maahan voidakseen käyttää hyödykseen ensimmäistä tietä, joka sattuisi hänen eteensä. Aika tuntui sanomattoman pitkältä ennen kuin hän huomasi sellaisen. Hän ratsasti sitä hyvin myöhäiseen, kunnes saapui jälleen pajukkoon joen rannalle, jolloin hän sitoi hevosensa kiinni ja paneutui lepäämään. Mutta hän ei saanut unta. Hänen ajatuksensa pyörivät vain katkerasti kohtalossa, joka oli tullut hänen osakseen. Hän koetti ajatella muitakin asioita, mutta turhaan. Joka hetki hän odotti tuota jäätävää yksinäisyyden tunnetta, minkä kummallinen vierailu vieläkin muutti pahanenteiseksi, ja noita kummallisia kuviteltuja yön valoja ja varjoja, jotka ennustivat Kalbainin tuloa. Hän taisteli itsepäisesti tätä salakavalaa harhakuvaa vastaan, toistaen itselleen toistamistaan, että se oli vain kuvittelua, joka kyllä haihtuisi ajan oloon. Mutta hän ei sittenkään sydämessään uskonut toivonsa toteutumiseen. Hän ei aikonut sittenkään antaa perään eikä hyväksyä uhrinsa haamua miksikään todellisuudeksi. Aamun ruvetessa sarastamaan nousi hän satulaan jälleen ja suuntasi kulkunsa jokea kohti. Ratsastettuaan puoli tuntia hän saapui tiheään orjantapurapensa ikkoon ja pajukkoon. Hän tunkeutui sen läpi päästäkseen vihdoin kahlaamolle. Joen pohja oli karkeata soraa ja ylimeno sen vuoksi hyvin helppoa. Päästyään vastakkaisella rannalle hän pysähdytti hevosensa ja katsoi synkästi taakseen. Tämä teko ilmaisi hänen käsittävän tilanteen, hän oli vapaaehtoisesti ratsastanut henkipattojen piilopaikkaan, kunniallisten ihmisten asuman alueen rajan toiselle puolen. Hänen huulilleen kohosi katkera ja kiihkeä kirous, kun hän kannusti hevosensa tämän toisen rannan viidakkoihin. Hän ratsasti parikymmentä penikulmaa säästämättä ratsuaan ja välittämättä lainkaan siitä, jättikö hän selviä jälkiä vai ei. Ajakoot he vain minua takaa, mumisi hän. Kun keskipäivän kuumuus alkoi tuntua liian tukahduttavalta ja nälkä ja jano vaivata häntä, rupesi hän katselemaan paikkaa, mihin voisi pysähtyä keskipäivän tunneiksi. Polku johti muutamalle tielle, jonka karja oli tallannut kovaksi ja sileäksi. Hän oli aivan varma siitä, että hän nyt oli saapunut muutamalle rajaratsastajien käyttämälle tielle. Hän käänsi hevosensa sille, mutta ehti tuskin ratsastaa penikulmaakaan, kun hän kääntyessään eräässä mutkassa kohtasi yksinäisen ratsastajan, joka tuli suoraan häntä kohti. Molemmat ratsastajat käänsivät äkkiä hevosensa valmistautuen pakenemaan ja ampumaan. Vain noin sadan askeleen pituinen matka erotti heidät. He seisoivat siten hetkisen paikoillaan katsellen toisiaan. Hyvää huomenta, vieras, Kuusi mies antaen kätensä vaipua lonkaltaan. Huomenta vastasi duane lyhyesti. He ratsastivat toisiaan kohti lyhentäen välimatkan puoleen ja pysähtyen jälleen. Näen, ette te ole mikään vartija, sanoi ratsastaja, enkä minäkään, koira vieköön ole sellainen. Hän nauroi äänekkäästi kuin olisi hän sanonut jonkun pilan. Mistä tiedätte, etten ole vartija? kysyi duane uteliaana. Hän oli heti huomannut jostakin, ettei tämä ratsastaja ole mikään upseeri eikä varastettua karjaa etsivä karjan karjanomistajakaan. Siitä vastasi mies vetäisten hevosensa kävelemään, ettei vartija milloinkaan olisi valmistautunut pakenemaan ketään miestä. Hän nauroi jälleen. Hän oli pieni ja jäntevä, huolettomasti pukeutunut ja hampaihin asti asestautunut mies, ja hän ratsasti mainiolla kimmoilla. Hänellä oli terävät, vilkuilevat, ruskeat silmät, rehelliset ja ylpeät samalla kertaa ja raat päivettyneet kasvot. Mies oli nähtävästi joku hyväluontoinen hurjimus. Duane tunnusti muukalaisen väitteen paikkansa pitävyyden, miettien mielessään, kuinka ovelasti mies oli arvannut hänet pakolaiseksi. Nimeni on Luke Stevens ja Elelen nykyjään tuolla joen rantamilla. Kuka te olette, sanoi vieras. Duane vaikeni. Olette varmasti Buck Duane, jatkoi Stevens. Kuulin teidän osaavan käyttää revolverianne kirotunta itavasti. Nyt nauroi Duanekin, ei tälle epäilyttävälle kohteliaisuudelle, vaan sille, että ensimmäinen hänen tapaamansa henkipatto tunsi hänet. Tässä oli selvä todistus siitä, kuinka nopeasti revolverileikin erityiskohdat leviävät Teksasin rajaseuduilla. No niin, Buck, sanoi Stevens ystävällisesti, en tahdo tuhlata aikaanne enkä tunkeutua seuraanne. Näen teidän olevan matkalla joelle. Mutta ettekö voi viipyä niin kauan, että voitte lahjoittaa toverille hieman ruokaa? Minulla ei ole ruokaa itsellänikään ja olen melko nälissäni, myönsi Duane. Huomaan teidän ratsastaneen kovasti. Teidän on parasta täydentää varastoanne ennen lähtöänne noille seuduille. Hän teki oikealla kädellään laajan liikkeen tarkoittain lounaassa sijaitsevia alueita, ja hänen liikkeessään oli jotakin, mikä tuntui eittämättömästi tarkoittavan autioita ja hedelmättömiä seutuja. Täydentääkö varastoani, kysyi Duane miettiväisesti. Niin juuri. Miehen on pakko joskus syödäkin. Voin kyllä matkustella viskyttä, mutta en ruuatta. Sehän se juuri tekee matkustelemisen näissä seuduissa, missä mies pelkää omaa varjoansakin niin vaikeaksi. Olen matkalla Merceriin. Se on muudan pieni kaupunkipahanen jonkun matkan päässä tuolla joen yläjuoksun varrella. Aion hankkia sieltä hieman elintarpeita. Stevensin ääni oli houkutteleva. Hän olisi nähtävästi ottanut hyvin mielellään Duonen mukaansa, vaikka hän ei sitä avoimesti sanonutkaan. Duane vaikeni kuitenkin, jolloin Stevens jatkoi. Vieras tässä maassa muodostaa pari miestä jo sakin, koska se on turvallisempaa. En ole milloinkaan pitänyt tällaisesta yksinään kuljeskelemisesta, vaikka minun on joskus ollutkin pakko alistua siihen. Voidakseen kestää sitä jonkun aikaa täytyy miehen olla kirotun rohkea. Olen ollut joskus niin alakuloinen, että olen toivonut jonkun vartijan tulevan ampumaan minut. Olisin tyytyväinen, jos saisin uuden toverin joka päivä. Mutta ehkä ette olekaan sellainen mies, enkä sitä todella pyydäkään. Tahdoin vain ilmaista mielipiteeni tarpeeksi selvästi. Tarkoitatte, että haluaisitte minut mukaanne, kysyi Duane. Stevens nauroi. Olisin hyvin mielissäni ja sanomattoman ylpeä, jos saisin toverikseni niin kuuluisan mielien kuin teidät. Kuulkaahan nyt, hyvä mies, se on kaikki paljasta lorua, selitti Duane hieman kiivaasti. Pidän siitä, että nuoret ovat vaatimattomia, vastasi Stevens. Vihaan kerskailua enkä kärsi ollenkaan noita ylvästeleviä paimenia, jotka aina etsivät riitaa ja puhuvat revolverileikistä. Buck en tiedä teistä paljonkaan. Mutta jokainen mies, joka on asunut täällä Teksasin rajaseuduilla, muistaa paljonkin isästänne. Teiltä odotettiin juuri tätä ja maineenne oli jo melkein vakiintunut ennen kuin vetäisittekään revolverinne esille. Kuulin vain teidän olevan kuvaamattoman nopean liikkeissänne ja tiedän, että kun rupeatte ammuskelemaan revolverillanne, voidaan yhdellä ainoalla pataessan kuviolla peittää ampumienne luotien reijät. Sellaista kerrotaan nyt täällä rajalla ja maine sellainen leviää varmasti nopeasti kauaksi miehen edellä tässä maassa ja takaa miehen turvallisuuden paremmin kuin mikään muu uskallan lyödä siitä vaikka vetoa. Tämä on juuri sellaisten miesten maa. Nään nyt, että olette vielä vain poikanen, vaikkakin hämmästyttävän tukeva sellaiseksi. Enkä minäkään, Buk, ole enää viime keväisiä kananpoikasia, sillä olen jo saanut olla pakosalla pitkän aikaa. Ehkä ei lyhytaikainen seurusteleminen kanssani olisi teillekään pahitteeksi. Teidän pitää oppia tuntemaan maa. Tämän henkipaton olennossa oli jotakin vakavaa ja miellyttävää. Uskallan sanoa teidän olevan oikeassa, vastasi Duane tyynesti. Ja suostun lähtemään kanssamme Merseriin. Seuraavana hetkenä hän jo ratsasti Stevensin rinnalla tietä pitkin. Hän ei ollut milloinkaan ollut puhelias, mutta nyt tuntui puheleminen vielä vaikeammalta kuin tavallisesti. Hänen toverinsa ei näyttänyt kuitenkaan huomaavan sitä. Hän oli hilpeä ja puhelias mies ja nähtävästi nyt iloinen siitä, että sai kuunnella omaa ääntään. Duane kuunteli ajatellen joskus järkytettynä sen nimen merkityksellisyyttä ja sitä veren vaistoa, mitkä hänen isänsä oli jättänyt hänelle perinnöksi. Kolmas luku. Myöhään samana päivänä pari tuntia ennen auringonlaskua satuloivat Duane ja Stevens hevosensa valmistautuen jatkamaan matkaansa leputettuaan ratsujaan muutamien meskuitepensaiden varjossa Mercerin kaupungin läheisyydessä. Buk, koska etsimme ruokaa emmekä riitaa, on mielestäni parasta, että jäätte tänne, sanoi Stevens noustessaan satulaan. Katsokaa, kaupunkien asukkaat, seriffit ja vartijat odottavat aina uusien henkipattojen ilmestymistä näyttämölle. He ikään kuin unhottavat useimmat entiset, paitsi niitä, jotka ovat kerrassaan auttamattomia. Nyt ei esimerkiksi kukaan Mercerissä kiinnitä huomiotaan minuun. Tuhansien miesten on ollut pakko paeta joille henkipattoina, kuten teidänkin. Odottakaa vain täällä ja valmistautukaa hurjaan ratsastukseen, sillä ehkä helmasyntini saa minut jälleen valtoihinsa hyvistä aikeistani huolimatta, missä tapauksessa seuraukset ovat. Hänen keskeytyksensä oli merkityksellinen. Hän nauroi ja hänen ruskeat silmänsä tanssivat jonkinlaisesta hurjasta leikillisyydestä. Stevens, onko teillä lainkaan rahaa? kysyi Duane. Rahaako? huudahti luke hämmästyneenä minulla ei ole ollut killinkiäkään pitkiin aikoihin. Annan teille rahaa ruokaan, vastasi Duane ja viskyynkin, sillä ehdolla, että kiiruhdatte tänne takaisin hakematta riitaa. Olette todellakin kunnon toveri, sanoi Stevens ihailen ottaessaan rahat. Annan teille sanani, Buck, ja voin vakuuttaa, etten ole sitä vielä milloinkaan rikkonut. Piiloutukaa ja odottakaa minua pian palaavaksi. Sanottuaan sen hän kannusti hevostaan ja ratsasti meskuitepensaikosta kaupunkia kohti. Sellaisen matkan, noin neljännespenikulman, päästä näytti Mercer matalien tiilirakennusten muodostamalta erääseen pumpulipuumetsikköön piiloutuneelta kylältä. Sen alfalfalaitumilla kuljeskeli hevosia ja karjaa. Duane näki erään lammaspaimenenkin ajavan harvalukuista laumaansa kylää kohti. Hetkisen kuluttua Stevens hävisi näkyvistä päästessään kaupunkiin. Duane odotti toivoen henkipaton pitävän lupauksensa. Mutta tuskin oli vielä ehtinyt kulua neljännes tuntiakaan, kun Duane kuuli Winchesterin kimeän paukahduksen, nopeita kavioiden kapsetta ja sellaisia huutoja, jotka varmasti ennustivat vaaraa Stevensinlaiselle miehelle. Duane nousi satulaan ratsastaen pensa ikon laitaan hän näki tiellä tomupilviä ja nopeasti juoksevan kimon. Ruodit eivät nähtävästi olleet haavoittaneet Stevensiä, sillä hän istui vakavasti satulassa ja hänen ratsastuksensa näytti duonesta tällaisen akin hetkenä ihmeelliseltä. Hänellä oli jokin suuri kääry edessään satulassa ja hän katsoi alin omaan taakseen. Ampuminen oli lakannut, mutta huudot vain kovenivat. Duane huomasi useita juoksevia miehiä, jotka huitoivat käsillään. Sitten hän kannusti hevosensa nopeaan juoksuun, ettei Stevens voisi sivuuttaa häntä. Hetkisen kuluttua saavuttikin henkipatto hänet. Hän nauroi, mutta nyt ei noiden vilkuilevien silmien ilme ollutkaan leikillinen, vaan pikemminkin pirullinen. Hänen kasvonsa näyttivät hieman kalpeammilta kuin äsken. Olin juuri poistumaisillani kaupasta, huusi Stevens, kun törmäsin erääseen karjanomistajaan, joka tunsi minut. Hän avasi heti tulen luodikollaan. Meitä ryhdytään luullakseni ajamaan takaa. He ratsastivat monta penikulmaa ennen kuin takaa-ajosta näkyi merkkiäkään, ja kun ratsastajia ilmestyi näkyviin pumpulipumetsiköstä, etääntyi duone tovereineen yhä kauemmaksi. Tuossa joukossa ei ole ainoatakaan sellaista hevosta, jota meidän pitäisi pelätä, huusi Stevens. Duane ajatteli samoin eikä hän katsonutkaan enää taakseen. Hän ratsasti hieman edellä kuulen takaansa keskeytymätöntä nopeaa kavioiden kapsetta, kun Stevens seurasi hänen kintereillään. Auringon laskiessa he saapuivat joen rannalle pajukkoon. Duonen hevonen oli hengästynyt, hikinen ja vaahdon peittämä. Mutta vasta ylimenun jälkeen hän pysähtyi leputtamaan ratsuaan. Stevens ratsasti juuri joen töyräälle. Hän retkotti satulassa. Huudahtain hämmästyksestä Duane hyppäsi maahan rientäen henkipaton luo. Stevens oli kalpea ja hänen kasvoillaan helmeili hiki. Hänen paitansa koko rintamus oli märkänä verestä. Teitähän on ammuttu, huusi Duane. No niin, kuka hitossa on sanonut, ettei minua olisi? Ettekö auttaisi minua tämän kääryn maahan laskemisessa? Duane nosti raskaan kääryn maahan ja auttoi sitten Stevensiä laskeutumaan satulasta. Henkipaton huulet olivat verisessä vaadossa ja hän sylki verta. Ah, miksi ette sanonut sitä, huudahti Duane. En osannut aavistaakaan, koska ei teitä näyttänyt vaivaavan mikään. Luke Stevens voi kyllä joskus lörpötellä kuin vanha akka, mutta joskus hän sentään voi pitää suunsa kiinnikin. Se ei olisi hyödyttänyt mitään. Duone käski hänen istuutua, riisui paidan hänen yltään ja pesi pois veren hänen rinnastaan ja selästään. Stevensia oli ammuttu rintaan vaarallisen alhaalle ja luoti oli lävistänyt hänet kokonaan. Hänen ratsastuksensa pysytellessään satulassa raskaan kääryn kera oli ollut sellainen urotyö, jota voitiin hieman ihmetelläkin. Duane ei ymmärtänyt, kuinka se oli ollut mahdollista, eikä hän ollenkaan toivonut henkipaton pelastumista. Mutta hän tyrehdytti verenvuodon ja sitoi haavat lujasti. Miehen nimi on Brown, sanoi Stevens. Jouduin riitaan hänen kanssaan eräästä hevosesta, jonka varastin häneltä Huntsvillessä. Ammuskelimme silloinkin toisiamme. Kun ratsastin Merseriin, näin tämän Brownin ennen kuin hän ehti nähdä minua. Olisin voinut tappaa hänet, mutta en halunnut rikkoa teille antamaani lupausta. Toivoin ettei hän huomaisi minua. Mutta hän huomasikin ja osui ensi-laukauksellaan minua tähän. Mitä ajattelette tästä reiästä? Se näyttää melko pahalta, vastasi Duane voimatta katsoa iloista henkipattoa silmiin. Niin minäkin luulen. No niin, minulla on ollut ennenkin muutamia vaikeita haavoja, joista olen parantunut. Ehkä voin kestää tämänkin. Nyt, Buk, etsikää minulle suojainen paikka viidakossa, jättäkää minulle hieman ruokaa ja vettä läheisyyteen ja sitten poistukaa. Jättäisinkö teidät tänne yksiksenne? Kysyi Duane tiukasti. Kyllä. Katsokaa, en voi lähteä mukaanne nyt. Brown ystävineen tulee seuraamaan meitä tänne joen toiselle puolenkin jonkun matkaa. Teidän on ajateltava vain itseänne tässä leikissä. Mitä tekisitte minun sijassani? Kysyi Duane uteliaana. Lähtisin varmasti jatkamaan matkaani pelastaakseni nahkani, vastasi Stevens. Duane tunsi olevansa taipuvainen epäilemään henkipaton vakuutusta. Omasta puolestaan hän päätti pitemmittä puheitta, kuinka hän tulisi käyttäytymään. Ensin hän juotti hevoset, täytti matkapullot ja vesisäkin ja sitoi sitten kääryn oman hevosensa selkään. Tehtyään sen hän nosti Stevensin tämän hevosen selkään ja tukien häntä, että hän pysyisi satulassa, hän kääntyi viidakkoon koettaen huolellisesti jatkaa kulkuaan kovaa tahiruohoista maata pitkin, jossa jäljet vain heikosti näkyivät. Juuri illan ruvetessa pimenemään hän saapui tielle, jota pitkin Stevens sanoi voitavan mainiosti ratsastaa tuohon asumet omaan maahan. Meidän on luullakseni parasta jatkaa matkaamme pimeässäkin niin kauan, kunnes putoan, lopetti Stevens nauraen. Duanne ajoi käymäjalkaa koko yön tietä pitkin synkkänä ja miettiväisenä, auttaen haavoitettua henkipattoa ja pysähtymättä lainkaan ennen aamunkoittoa. Hän oli silloin väsynyt ja hyvin nälkäinen. Stevens näytti olevan huonossa kunnossa, vaikka hän vielä olikin hilpeä ja iloinen. Duane pystytti leirin. Henkipatto ei halunnut syödä, pyysi vain sekä viskyä että vettä juodakseen. Sitten hän ojentautui suoraksi. Buk, ettekö haluaisi vetää kenkiä jalastani, kysyi hän kalpeiden kasvojen vääntyessä heikkoon hymyyn. Duane veti ne pois arvailen, ajatteliko henkipatto sitä, ettei hän halua kuolla kengät jalassaan. Stevens näytti ymmärtävän hänen ajatuksensa. Buck, vanhan isäni, oli tapana sanoa, että olen syntynyt hirtettäväksi. En kuitenkaan ollutkaan, mutta kuoleminen saappaat jalassa on melkein yhtä ilkeää. Voitte mahdollisesti pelastua vielä tästäkin, sanoi Duane. Varmasti. Mutta haluan olla tarkka henkeni tähden ja kuulkaahan, toveri, tahdon ilmoittaa teille, että olen kiitollinen ystävyydestänne, jos nyt kävisi niin huonosti, että kuolen. Sitten hän sulki silmänsä näyttäen vaipuvan uneen. Duane ei voinut löytää vettä hevosille, mutta läheisyydessä oli suuri kasteen kostuttama ruohokenttä ja sinne hän pani hevoset liekaan. Tehtyään sen hän valmisti itselleen hyvin tarvitsemansa aterian. Aurinko alkoi jo lämmittää kuumasti, kun hän paneutui nukkumaan ja kun hän heräsi, alkoi se jo vaipua länteen. Stevens oli vielä hengissä, koska hän hengitti raskaasti. Hevoset olivat näkyvissä. Kaikki oli hiljaista, lukuun ottamatta pensaikosta kuuluvaa hyönteisten surinaa. Duane kuunteli hetkisen, nousi sitten ja meni hevosten luo. Kun hän palasi niiden kanssa, oli Stevenskin jo hereillään. Hänen silmänsä olivat kirkkaat, hän oli yhtä hilpeä kuin ennenkin ja nähtävästi paljon voimakkaampi. Niin, Buck, olen vielä luonanne ja tarpeeksi voimissani ratsastaakseni vielä toisenkin yön, sanoi hän. Ruullakseni en kaipaa nyt muuta kuin tukevan ryypyn tuosta pullosta. Auttakaa minua, olkaa niin hyvä. Kas niin, sepä maistui. En nieleskele enää verta tänä iltana. Ehkä se vuotikin melkein kuiviin. Sillä aikaa kuin duane nopeasti valmisti aterian itselleen, kokosi vähäiset matkatavarat ja satuloi hevoset, jatkoi Stevens puheluaan. Hänen näytti olevan kiire että hän ehtisi kertoa duonelle kaikki tietonsa maasta. Toisen yön ratsastus veisi heidät kauaksi takaa ajajista, sopivan matkan päähän Rio Grandesta ja henkipattojen piilopaikoista. Kun heidän piti nousta hevosten selkään, sanoi Stevens, voitte luullakseni vetää kengät jalkaan jälleen. Mutta huolimatta sanoja seuranneesta naurusta duanehu omasi henkipaton luonteessa tapahtuneen jonkun muutoksen. Tänä yönä kävi matkan jatkaminen helpommin sen vuoksi, että tie oli niin leveä, että hevoset voivat kulkea rinnan, joten Duanikin voi ratsastaa pitäessään Stevensiä satulassa. Suurin vaikeus oli siinä, etteivät hevoset mitenkään tahtoneet malttaa kävellä. Ne olivat tottuneet juoksemaan, mutta sellainen vauhti ei sopinut nyt ollenkaan Stevensille. Iltarusko vaaleni lännessä, väritön jälkikajastus kirkasti taivaan hetkiseksi, ja vihdoin tuli aivan pimeä, taivaan laaja sininen äärettömyys tummeni, ja tähdet alkoivat tuikkia kirkkaammin. Hetkisen kuluttua Stevens lopetti puheensa retkottain satulassa. Duane antoi kuitenkin hevosten kävellä tuntien kuluessa hitaasti. Hän ajatteli, ettei rauhallinen yö milloinkaan rupeakaan kirkastumaan aamuksi, ja ettei tämä surullinen yksitoikkoinen tasanko ikinä lopu. Mutta vihdoin vaalensi hämärä tähdet leviten meskuitepensaita ja kaktuksia kasvavalle tasangolle. Päivän sarastaessa pakolaiset olivat pystyttäneet leirinsä erään kallioisen pienen virran rannalle viheriään paikkaan. Stevens vaipui kuin kuollut Duanen käsivarsille ja vain silmäys hänen riutuneihin kasvoihinsa ilmaisi Duanelle, että henkipatto oli tehnyt viimeisen ratsastusmatkansa. Hänkin näytti ymmärtävän sen, menettämättä silti hilpeyttään. Buk, nämä raskaat kengät ovat väsyttäneet jalkani kokonaan, sanoi hän näyttäen tuntevan ääretöntä huojennusta Duanen vedettyä kengät pois. Duanen mielestä oli tämä henkipaton kenkiinsä kiinnittämä huomio kummallinen. Hän laittoi Stevensille niin mukavan vuoteen kuin suinkin, ennen kuin ryhtyi täyttämään omia tarpeitaan ja henkipatto rupesi jatkamaan puhettaan siitä, mihin oli sen keskeyttänyt edellisenä iltana. Tämä tie haarautuu jonkun matkan päässä täältä ja jokainen sen haara johtaa johonkin piilopaikkaan, niistä löydätte miehiä, luultavasti hyvin vähän itsenne kaltaisia, muutamia samanlaisia kuin minä ja joukoittain kehnoja hevosvarkaita, rosvoja ja muita samanlaisia. Se on helppoa elämää, Buck. Uskallan sentään vaikka vannoa, ettei se teistä tule tuntumaan hyvinkään helpolta, koska ette tule milloinkaan liittymään heihin. Teistä tulee yksinäinen susi, nään sen jo. No niin, jos mies vain voi kestää yksinäisyyttä ja osaa ampua nopeasti, on ehkä sellainen elämä parhainta. En tiedä sitä kuitenkaan varmasti. Mutta nämä miehet täällä epäilevät jokaista yksin eläjää jos he vain saavat tilaisuuden, tappavat he teidät. Hän pyysi vettä monta kertaa. Hän oli joko unhottanut viskyn tai sitten hän ei enää halunnut sitä. Hänen äänensäkin heikkeni huomattavasti. Olkaa rauhallinen, sanoi Duane. Puhuminen kuluttaa vain voimianne. Aion puhua, kunnes menehdyn, vastasi Stevens itsepäisesti. Kuulkaahan nyt, toveri, voitte lyödä vaikka vetoa siitä, mitä nyt teille kerron. Ja siitä tulee olemaan teille hyötyäkin. Lähdettyänne tästä leiristä kohtaatte miehiä tämän tästäkin. Mutta heidän joukossaan ei ole ainoatakaan rehellistä. Siitä huolimatta ovat toiset kuitenkin parempia kuin toiset. Olen oleskellut joen rannoilla 12 vuotta. Siellä on kolme suurta henkipattojoukkoa. Ensiksikin King Fisherin tunnette kai hänet, koska hän oleskelee puolet ajastaan rehellisten ihmisten parissa. King on melko hyvä mies. Teidän sopisi liittyä häneen ja hänen joukkoonsa. Sitten siellä on Cheseldin, joka oleskelee Rimrockissa joen yläjuoksun varrella. Hän on henkipattojen päällikkö. En ole milloinkaan nähnyt häntä, vaikka oleskelin kerran hänen leirissäänkin. Viime vuosina hän on rikastunut ja pysyttelee hyvin piilossa. Mutta Bland olen ollut tuttu Blandin kanssa vuosikausia, enkä juuri välitä hänen seurastaan. Blandin joukko on suurin. Ette varmasti voi karttaa joutumista hänen pakopaikkaansa jolloinkin. Hänen kylänsä on todellinen kaupunki, niin sanoakseni. Siellä pelataan ja tapellaan alituisesti. Bland on tappanut parikymmentä miestä, paitsi meksikolaisia. Tässä Stevens otti toisen kulauksen leväten hetkisen. Luulen, ettei teistä tule milloinkaan Blandin miehiä, jatkoi hän hetkisen kuluttua. Olette liian kookas ja hyvännäköinen voidaksenne miellyttää päällikköä, sillä hänellä on naisia leirissään. Sitten hän olisi mustasukkainen teille ampumataitonne vuoksi. Hän olisi luullakseni kuitenkin hyvin varuillaan, sillä hän ei ole mikään tyhmeliini ja rakastaa nahkaansa. Jokainen muu on sentään mielestäni sopivampi teille silloin, kun ette vailla yksinänne. Tähän nähtävästi loppuivat kaikki ilmoitukset ja neuvot, joita Stevens oli ollut niin innokas jakamaan. Hän vaikeni ja makasi suljetuin silmin. Sillä aikaa aurinko nousi kuumana, tuuli huojutti meskuita pensaita, linnut lensivät kylpemään matalaan virtaan ja Duane torkkui mukavalla istuimellaan. Hetkisen kuluttua jokin herätti hänet. Stevens puhui jälleen, mutta nyt muuttuneella äänellä. Miehen nimi on Brown, haaveili hän. Jouduimme riitaan eräästä hevosesta, jonka varastin häneltä Huntsvillessä. Hän oli varastanut sen ensin. Brown on muudan noista lurjuksista, jotka välttävät julkisuutta hän varastaa ja teeskentelee kuitenkin olevansa rehellinen. Kuulkaahan, Buck, ehkä kohtaatte Brownin vielä jonakin päivänä. Olemme nyt tovereita. Muistan kyllä, jos joskus satun tapaamaan hänet, sanoi Duane. Tämä tuntui tyydyttävän henkipattoa. Hetkisen kuluttua hän koetti kohottaa päätään, mutta ei jaksanut. Kummallinen varjo alkoi levitä hänen raoille päivettyneille kasvoilleen. Jalkani tuntuvat melko raskailta. Riisuitte kai kenkäni. Duane kohotti niitä, mutta ei ollut ollenkaan varma, näkikö Stevens ne. Henkipatto sulki silmänsä jälleen muistaen sekavasti jotakin. Sitten hän nukkui. Duane luuli tämän unen olevan viimeisen. Päivä kului hänen odottaessaan ja vahtiessaan. Hieman ennen auringonlaskua Stevens heräsi ja hänen silmänsä näyttivät kirkkaammilta. Duane meni hakemaan raitista vettä ajatellen, että hänen toverinsa haluaa varmaankin sitä. Mutta hänen palattuaan ei Stevens näyttänyt mitenkään, että hän olisi tahtonut jotakin. Hänessä oli jotakin valoisaa ja äkkiä Duane ymmärsi sen tarkoituksen. Toveri, te pysyitte siis luonani, kuiskasi henkipatto. Duane huomasi hänen äänessään jotakin ilon tapaista ja näki riutuneilla kasvoilla heikon hämmästyksen ilmeenkin. Stevens oli nyt kuin pieni lapsi. Duanesta tuntui tämä hetki surulliselta, alkeiselta ja suurelta salaperäisyyden tuntuineen, jota hän ei voinut ymmärtää. Hän hautasi henkipaton erääseen matalaan syvänteeseen ja kokosi rauniollisen kiviä haudan merkiksi. Tehtyään sen hän satuloitoverinsa hevosen, ripusti aseet satulannuppiin ja nousten oman ratsunsa selkään lähti ratsastamaan tietä pitkin lisäytyvässä hämärässä. Neljäs luku. Pari päivää myöhemmin noin aamupäivän puolivälissä laahasi Duane molemmat hevosensa tavattoman vaikeakulkuisen tien viime mäelle huomaten saapuneensa Rimrokin huipulle. Hänen jalkainsa juuressa lepäsi kaunis viheriä laakso, keltainen, hitaasti virtaava Rio Grande kimalteli auringonpaisteessa ja Meksikon laajat, villit ja vuoriset erämaat jatkuivat etelään päin. Duane ei ollut tavannut ainoatakaan matkustajaa. Hän oli poikennut mukavimmalta näyttävälle tielle, joka oli sattunut hänen eteensä mihin se oli vienyt hänet ei hän osannut ollenkaan aavistaakaan, näki vain edessään virtaavan joen ja laakson, joka luultavasti oli jonkun kuuluisan henkipaton piilopaikka. Sitä ei voitu ihmetelläkään, että henkipatot olivat turvassa täällä villissä pakopaikassa. Duane oli kuluttanut pari viime päivää kuoppaisimman ja vaikeakulkuisimman tien kiipeämiseen, mitä hän milloinkaan oli nähnyt. Ja katsoessaan rinnettä kuvitteli hän vaikeamman osan matkasta olevan vielä jäljellä, sillä ei ollut ollenkaan mahdotonta, että joelle johtava rinne oli noin parintuhannen jalan pituinen. Tuo kiilamainen laakso vihreäteine alfalfakenttineen ja pumpulipuineen huojensi ja ilahdutti hänen väsynyttä katsettaan sijaitessaan siinä mukavasti paljaiden keltaisten kallioiden välissä. Päästäkseen tasaiselle maalle hakemaan itselleen sopivaa levähdyspaikkaa, hän alkoi innostuneena laskeutua laaksoon. Tie osoittautui sellaiseksi, ettei sitä voitu laskeutua hitaasti. Hän sai väistää kallioita hyppäämällä syrjään, hevosten tullessa ohjaamatta hänen jäljessään. Ja hän saapuikin lyhyessä ajassa laaksoon tullen kiilan kärkeen. Siellä pursui kallioiden halkeamasta kirkasvetinen puronen levittäen enimmän vetensä kasteluojiin. Hänen hevosensa joivat janoisesti. Ja hän joi itsekin tuntien sellaista tyytyväisyyttä ja kiitollisuutta, mikä on yhteistä kaikille erämaanvaltajille, kun he löytävät hyvää vettä. Sitten hän hyppäsi satulaan ja lähti ratsastamaan etemmäksi laaksoon arvaillen, millaisen vastaanoton hän tulisi saamaan laakso olikin paljon suurempi kuin hän oli luullutkaan vuoden laelta katsoessaan. Hyvin kasteltuna vihreäteinen ruohokenttineen ja puineen ja nähtävästi taitavien käsien viljeleminen peltoineen hämmästytti se duonea melkoisesti. Hevosia ja karjaa kävi laitumella kaikkialla. Jokaisessa pumpulipuumetsikössä oli pieni tiilirakennus. Hän näki meksikolaisten työskentelevän pelloilla ja hevosmiehiä kulki edestakaisin. Hetkisen kuluttua hän sivuutti erään muita rakennuksia suuremman talon, jossa oli kuistikin. Muudan hänen mielestään nuori ja kaunis nainen katseli häntä ovelta. Kukaan muu ei näyttänyt huomaavankaan häntä. Tie laajeni piakkoen kaduksi ja se jonkinlaiseksi aukioksi, jonka ympärillä oli hyvin kömpelösti rakennettuja tiili- ja puurakennuksia. Näkyvissä oli hevosia, koiria, pari sonnia, meksikolaisia naisia ja lapsia ja valkoisia miehiä, joilla ei kellään näyttänyt olevan mitään tekemistä. Hänen tulonsa ei herättänyt mitään huomiota, ennen kuin hän ratsasti noiden valkoisten miesten luo, jotka vetelehtivät erään rakennuksen varjossa. Talossa oli nähtävästi kauppa ja kapakka, koska sisältä kuului uneliasta puheensorinaa. Kun Duane veti suitsista pysähdyttääkseen ratsunsa, nousi muudan vetelehtiä varjosta huudahtain kovasti. Hitto minut vieköön, ellei tuo ole luken hevonen. Toisetkin tulivat tarkkaavaisemmiksi, vaikka he eivät väitettä vielä myöntäneetkään oikeaksi, ja nousivat tullen Duanea kohti. Vai mitä luulet, Eusre? Eikö tuo ole luken kimo, kysyi ensimmäinen mies. On yhtä varmasti kuin sinulla on nenä, vastasi Eusreksi puhuteltu mies. Sitä ei voida sitten enää epäilläkään, sanoi muudan nauraen, sillä Bosomerin nenän osaa kyllä jokainen erottaa maisemasta. Miehet asettuivat riviin duonen eteen. Katsellessaan kylmästi heitä hän ajatteli, että heidät olisi missä tahansa voitu tuntea roistoiksi. Tuon Bosomer nimeä kantava mies, joka oli astunut lähemmäksi, näytti hyvin vastenmieliseltä. Hänellä oli keltaiset silmät, kauhean suuri nenä, tomun värinen iho ja hiekan värinen tukka. Vieras, kuka olette ja mistä helvetistä olette saanut käsiinne tuon kimon, kysyi hän. Hänen keltaiset silmänsä kohdistuivat Stevensin hevoseen, sitten satulannuppiin kiinnitettyihin aseihin ja vihdoin suuntautui niiden kimalteleva julma katse duaneen. Duane ei pitänyt tavasta, millä häntä oli puhuteltu ja vaikeni sen vuoksi. Ainakin puolet hänen ajatuksistaan tuntuivat askartelevan kovasti jonkin kanssa, mikä ponnahteli hänen sisällään pannen hänen rintansa kohoilemaan. Hän tunsi sen tuoksi kummalliseksi vaistoksi, joka oli värisyttänyt häntä usein viime aikoina ja kypsyttänyt hänen päätöksensä lähteä kohtaamaan painia. Nyt se kuitenkin oli erilainen, voimakkaampi. Vieras, kuka olette, kysyi eräs toinen mies hieman kohteliaammin. Nimeni on Duane, vastasi Duane lyhyesti. Ja kuinka olette saanut hevosen? Duane vastasi lyhyesti ja hänen sanojaan seurasi lyhyt vaitiolo, jonka kestäessä miehet katsoivat häneen. Bosomer alkoi kierrellä viiksiään. Hän on varmasti kuollut, sillä muuten ei kukaan voisi kuljetella hänen hevostaan ja revolverejaan, sanoi Eusre hetkisen kuluttua. Herra Duane aloitti Bosomer hiljaa pistävästi, olen sattumalta luke Stevensin parastoveri. Duane kohdisti katseensa häneen, hänen kuluneihin saappaihinsa ja muodottamaan hattuunsa. Se tuntui suututtavan Bosomeria. Ja haluan saada hevosen ja revolverit omakseni, huusi hän. Minusta on aivan yhdentekevää, otatteko te vai joku toinen ne? Toinne vain tänne. Mutta kääry on minun, vastasi Duane. Ja kuulkaa, olin toverinne ystävä. Ellette voi puhua kohteliaasti, on parasta, että tukitte suunne. Kohteliaastiko? Mitä vielä? Vastasi Henkipatto. En tunne teitä. Kuinka me voisimme olla varmat siitä, ettette ole ampunut Stevensiä, varastanut hänen hevostaan ja sitten sattumalta tullut tänne? Teidän on vain uskottava sanani, siinä kaikki, vastasi Duane tiukasti. En usko sanojanne. Ymmärrättekö sen nyt? Ja minä olin lukentoveri. Sanottuaan sen Bosomer kääntyi ja työntäen toverinsa syrjään hän meni kapakkaan, alkaen karjua siellä. Duane laskeutui satulasta heittäen suitset maahan. Vieras Bosomer on kieltämättä hyvin tulinen, sanoi Eusre. Hän ei näyttänyt epäystävälliseltä eivätkä toisetkaan olleet vihaisia. Juuri silloin tuli kapakasta aukiolle monta henkipattoa, joista eräs muita komenteleva oli pitkä roteva mies. Hänen käytöksestään voitiin huomata, että hän oli muiden johtaja. Hänellä oli pitkät kasvot, tulipunainen parta ja kirkkaat kylmät silmät, jotka kohdistuivat tarkkaavaisina duaneen. Hän ei ollut texasilainen eikä Duane huomannut joukossa ketään toistakaan valtionsa kansalaista. Olen Bland, sanoi pitkä mies ratkaisevasti. Kuka olette ja mitä teillä on täällä tekemistä? Duane katsoi Blandiin, kuten hän oli katsonut muihinkin. Tämä henkipattojen päällikkö näytti ainakin järkevältä, vaikka hän ei ollut kohteliaskaan. Duane kertoi tarinansa jälleen, mutta tällä kertaa hieman seikkaperäisemmin. Uskon teitä, vastasi Bland heti. Kuullakseni tiedän, milloin mies valehtelee. Olette varmasti oikeilla jäljillä, pisti Eusre väliin. Tuo seikka, että Luke halusi saada kenkänsä riisutuiksi, tyydyttää minua. Hän pelkäsi hirveästi, että hän ehkä kuolee ne jalassaan. Kuultuaan tämän leikkipuheen päällikkö ja miehet nauroivat. Oliko nimenne Duane, Buk Duane, kysyi Bland. Oletteko sen Duanen poika, joka muutamia vuosia sitten oli niin kuuluisa mestariampujana? Olen, vastasi Duane. En tavannut häntä milloinkaan ja olen hyvilläni siitä, sanoi Bland kuivan leikillisesti. Te jouduitte siis sellaisiin vaikeuksiin, että teidän niiden vuoksi oli pakko lähteä pakosalle. Saanko tietää, millaisiin vaikeuksiin? Minun täytyi taistella. Taistelako? Tarkoitatteko revolverileikkiä, kysyi Bland. Hän näytti kiihkeältä, utelialta ja mietiskelevältä. Tarkoitan. Se päättyi revolverileikkiin, tunnustan sen pahoitellen, vastasi Duane. Arvaan, ettei minun tarvitse kysyä, tappoiko Duanen poika miehensä, jatkoi Bland ivallisesti. Olen pahoillani, että jouduitte heti riitaan tullessanne leiriini. Mutta asia en niin ollen tekisitte mielestäni viisaasti, jos poistuisitte. Onko tarkoituksenne pyytää minua kohteliaasti jatkamaan matkaani, kysyi Duane tyynesti. Ei oikeastaan niinkään, sanoi Bland kuin ärtyneenä. Ellei tämä ole vapaa paikka, ei maailmassa sitten olekaan sellaista. Jokainen on samanarvoinen täällä. Haluatteko liittyä joukkooni? En. No niin, vaikka liittyisittekin, ei se luulakseni voisi hillitä bosomeria. Hän on ilkeä mies. Hän on muudan noista tapaamistani revolverisankareista, jotka alituisesti haluavat tappaa jonkun. Useimmat sellaiset miehet ovat vain kerskailijoita. Mutta Bosomer on väriltään kokonaan samanlainen, aito punainen. Neuvon teitä vain itsenne vuoksi jatkamaan matkaanne. Kiitoksia. Mutta ellei muuta estettä ole, jään tänne, vastasi Duane. Puhuessaankin hänellä oli sellainen tunne, ettei hän tuntenut itseään. Bosomer ilmestyi ovelle tyrkkien miehiä, jotka koettivat pidättää häntä, ja kun hän ponnahti vapaaksi viimeisestä pidättävästä kädestä, murahti hän kuin vihainen koira. Nähtävästi hän oli käyttänyt lyhyen kapakassa oleskelemisensa juomiseen ja raivonsa kiihdyttämiseen. Bland ja muut henkipatot siirtyivät äkkiä syrjään jättäen Duanen se isomaan yksikseen. Kun Posomer näki Duanen seisovan liikkumattomana ja valppaana, tapahtui hänessä äkkiä kummallinen muutos. Hän pysähtyi kuin naulattu ja hänen tehdessään niin syöksyivät ne miehet, jotka olivat seuranneet häntä, melkein toistensa yli päästäkseen syrjään niin nopeasti kuin suinkin. Duane näki täydellisesti tämän nopean liikkeen, tunsi vaistomaisesti sen merkityksen ja huomasi bosomerissa tapahtuneen äkillisen muutoksen. Henkipattokin oli varuillaan ja oli nähtävästi toivonut pakoilevaa tahi ainakin pelkäävää vastustajaa. Mutta Duane tiesi, ettei hän ollut kumpaakaan hän tunsi olevansa kuin terästä, vaikka väristys väristyksen jälkeen vapisuttikin häntä. Hänestä tuntui melkein siltä kuin hän olisi ollut hyvin tottunut tällaisiin tilanteihin, ja hän ymmärsi jollakin tavoin tämän keltasilmäisen bosomerin mielen. Henkipatto oli tullut aukiolle tappaakseen hänet. Ja hän aikoi vieläkin tappaa, vaikka vieraan vastarinta pidättikin häntä hieman hänkin oli joutunut sellaisen tappamiskiikon valtaan, että hän halusi tappaa vain tappamisen vuoksi, kuten niin moni hänen laisensa roisto. Duane huomasi, ettei Bosomeria kannusta mikään äkillinen vihamielisyys. Hän halusi vain koetella onneaan. Sillä hetkellä olisi hän mielellään murhannut vaikka kenet, hän oli nähtävästi jo unhottanut näennäisen riidan aiheen ja punnitsi nyt nähtävästi mielessään Duanen mahdollisuuksia. Hän ei kuitenkaan puhunut mitään, seisoi vain liikkumatta paikallaan kauan aikaa vaalein, vakavin silmin ja oikean käden sormet koukistuneina kuin haukan kynnet. Se hetki soi Duanelle taidon lukea vihollisensa silmistä ajatuksen, jota seuraisi toiminta. Mutta hän ei halunnut tappaa enää toista miestä. Hänen oli kuitenkin pakko taistella ja hän päätti tehdä Bosomerista raajarikon. Kun Bosomerin käsi liikahti, sylki duonen revolveri tulta. Kuului vain kaksi laukausta, molemmat duonen revolverista, ja henkipatto kaatui oikea käsivarsi murskana. Bosomer kirosi käheästi ja kierien tomussa koetti hän tavoitella revolveriaan vasemmalla kädellään. Mutta kun hänen toverinsa huomasivat, ettei Duane halua tappaa, ellei häntä pakoteta siihen, kokoutuivat he Bosomerin ympärille estäen jatkuvan mielettömyyden hänen puoleltaan. Viides luku. Läsnä olevista henkipatoista näytti Eusren mielummin haluavan yhdistää ystävällisyyden uteliaisuuteen, ja hän vei duonen ja hevoset mukanaan erääseen pieneen tiilivajaan. Hän sitoi hevoset kiinni avonaisen katoksen suojaan irroittaen niiden satulat. Sitten ottaen mukaansa Stevensin aseet hän pyysi vierastaan käymään sisälle taloon. Siinä oli pari huonetta lasittomine ikkunoineen ja paljainen lattioineen. Toisessa huoneessa oli peitteitä, aseita, satuloita ja suitsia, mutta toisessa oli vain kivinen takka, kömpelöpöytä ja lavitsa, pari vuodetta, laatikosta kyhätty astiakaappi ja erilaisia tummuneita talouskapineita. Koettakaa nyt kotiutua tänne ja viipykää niin kauan kuin vain haluatte, sanoi Eusre, täällä ei ole paljonkaan tätä maallista tavaraa, mutta omistan sentään kaiken, mitä täällä on, ja te olette tervetullut tänne. Kiitoksia. Jään tänne mielelläni muutamiksi päiviksi lepäämään, sillä olen melkein lopussa, vastasi Duane. Eusre katsahti häneen tarkasti. Levätkää vain. Minä vien hevos ennen laitumelle hän jätti Duanen yksikseen taloon. Duanen lihakset höltyivät silloin ja hän pyyhki vaistomaisesti hien kasvoiltaan. Hän oli jonkinlaisen lumouksen tahi järkytyksen vallassa, mikä ei haihtunutkaan niin äkkiä. Toinuttuaan hän riisui takkinsa ja vyönsä paneutuen mukavasti pitkäkseen makuuhuoville. Mutta hänen mieltään askarutti ajatus, että vaikka hän lepäsikin tahi nukkui, niin aiheuttiko se minkäänlaista eroa huomiseen nähden sillä ei mikään lepo eikä uni voinut muuttaa synkkää tulevaisuutta toisenlaiseksi. Hän tuli iloiseksi, kun Eusre tuli kiireesti huoneeseen, ja ensi kerran hän nyt kiinnitti huomionsa tarkemmin henkipattoon. Eusre oli jo vanha mies. Ne muutamat hiussuortuvat, jotka vielä olivat jäljellä, olivat harmaita, kasvot olivat sileiksi aielut ja täynnä ryppyjä, ja aurinkoa kohti tuijottaminen ja tomu olivat sulkeneet hänen silmänsä puoleksi. Hän oli sitä paitsi kumarakin. Mutta hänen laiha ruumiinsa ilmaisi voimaa ja vähentymätöntä kestävyyttä. Taadotteko ryypyn vai savukkeenko, kysyi hän. Duane pudisti päätään. Hän ei ollut tottumaton viskyyn ja oli polttanut tupakkaa kohtuullisesti 16 ikävuodestaan asti, mutta nyt hän tunsi kummallista vastenmielisyyttä ajatellessaankin noita virvokkeita. Hän ei ymmärtänyt selvästi itsekään, miltä hänestä tuntui, tiesi vain epämääräisesti jotakin vilja olevan veressään, jotakin sellaista, mikä pani hänet pelkäämään itseään. Eusre huljutti vanhaa päätään myötämielisesti tunnette varmasti olevanne hieman kipeä. Lähden silloin aina juoksemaan, kun aletaan ampua. Kuinka vanha olettekaan? Kolmen vastasi Duane. Eusre näytti hämmästyvän. Olette vielä poikanen. Luulin teitä ainakin kolmikymmenvuotiaaksi. Buk kuulin mitä sanoitte Blandille ja kun liitän sen omiin mielipiteihini, vannon, ette te ole vielä rikollinenkaan. Revolverin esilevetäiseminen itsepuolustustarkoituksessa ei ole mikään rikos. Duane tuntien keskustelun huojentavan vaikutuksen kertoi nyt enemmän itsestään. Huh! Vastasi vanhus. Olen oleskellut täällä joen rannoilla vuosikausia ja nähnyt satojen poikien saapuvan tänne pakosalle. Useimmat heistä olivat kuitenkin turmeltuneita veitikoita. Eivätkä sellaiset elä täällä pitkää aikaa. Tämä joen halkaisema seutu on ollut ja on vieläkin kaikkialta Yhdysvalloista paineiden rikollisten turvapaikka. Olen asunut pankkirosvojen, väärentäjien, varkaiden ja ilkeiden murhaajien kanssa, joilla ei ole ollut mitään tekemistä täällä Teksasin rajalla. Blandinlaiset miehet ovat poikkeuksia. Huomasitte, ettei hänkään ole teksasilainen. Miehet, joita hän täällä hallitsee, tulevat tänne kaikilta ilmansuunnilta ja ovat ilkeitä roistoja, siitä voitte lyödä vaikka vetoa. He elävät komeasti ja helposti. Ja elleivät he taistelisi keskenään, kertyisi heitä tänne pian suuret joukot. Rimrock ei ole mikään sopiva asuinpaikka rauhalliselle, kunnialliselle miehelle. Kuulin teidän sanovan Blandille, ette halua liittyä hänen joukkoonsa. Se ei ainakaan kiinnitä häntä teihin. Onko teillä rahaa? Hyvin vähän, vastasi Duane. Voisitteko elää pelaamisella? Oletteko taitava käsittelemään kortteja? En. Ette varmaankaan ryhdy varastamaan hevosia, ettekä karjaakaan. En. Kun olette tuhlannut rahanne, kuinka hitossa silloin tulette toimeen? täällä ei ole minkäänlaista työtä rehelliselle miehelle. Ette voi liittyä meksikolaisiinkaan. Blandin miehet ampuisivat teidät työskennellessänne kedolla. Mihin aiotte ryhtyä, poikani? Jumala sen tietää, vastasi Duane toivottomasti. Aion säästellä rahojani niin kauan kuin suinkin ja sitten kuolla nälkään. Minäkin olen kyllä melko köyhä, mutta teidän ei tarvitse milloinkaan nähdä nälkää niin kauan kuin minulla on jotakin. Nyt järkytti Duanea jälleen tuo sama inhimillisyyden, ystävällisyyden ja innostuksen piirre, minkä hän oli huomanut Stevensissäkin. Arvostellessaan henkipattoja hän ei ollut tiennyt heidän joukossaan olevan tällaisiakin, vaan luullut heidän olevan vailla kaikkia hyveitä. Hänestä, kuten muistakin kunniallisista ihmisistä, he olivat tuntuneet vain turmeltuneelta miehiltä, joissa ei ole ainoatakaan sovittavaa piirrettä. Olen hyvin kiitollinen teille, Eusre, vastasi hän. Mutta en tietystikään voi asua täällä luonanne maksamatta ruokaani. Suhtautukaa siihen, kuinka vain haluatte, poikani, vastasi Eusre hyvän tuulisesti. Te sytytätte tulen ja minä hankin ruokaa. Olen hyvin sitkeä, Buk. Sellaista miestä ei ole vielä syntynytkään, joka voisi riistää minulta leipäni. Kuinka maailmassa voitte hankkia elintarpeita tänne, kysyi Duane ajatellen Laakson melkein luokse pääsemätöntä asemaa. Osa tuodaan tänne Meksikosta ja loput jokea pitkin. Jokimatka on hyvin vaivalloinen. Ensimmäiseen elintarvekeskukseen on täältä 500 penikulmaa. Blandilla on palveluksessaan motsoja, meksikolaisia venemiehiä. Joskus hän tuo tänne elintarpeita joen suultakin, hän myy nimittäin tuhansia nautoja Kubaan. Ja kaikki karja on vietävä lotjilla laivoihin myötävirtaa. Mistä ihmeen kohdasta ajetaan sitten naudat tänne joelle, kysyi Duane. Se ei ole minun salaisuuteni, vastasi Eusre lyhyesti. Enkä sitä oikeastaan tiedäkään. Olen kyllä rosvonut Karjaa Blandille, mutta hän ei ole milloinkaan lähettänyt minua kuljettamaan sitä Rimrokin yli. Duane tunsi jonkinlaista huvia huomatessaan mielenkiintonsa heräävän. Hän halusi mielellään tietää hieman enemmän Blandista ja hänen joukostaan ja oli iloinen voidessaan ajatella jotakin. Sillä aina hetkisen kuluttua valtasi hänen mielensä sellainen tunne, että se melkein aiheutti tuskia. Hän tahtoi unhottaa. Ja seuraavana tuntina hän jo unhottikin auttaessaan mielellään aterian valmistamisessa ja sen syömisessä. Testyään astiat ja ripusteltuaan ne seinälle painoi Eusre hatun päähänsä ja kääntyi mennäkseen ulos. Tulkaa mukaan tahi jääkää tänne, sanoi hän Duanelle. Jään mielummin tänne, vastasi Duane hitaasti. Vanha henkipatta poistui huoneesta lähtien laahustamaan tiehensä iloisesti vihellellen. Duane katseli ympärilleen löytääkseen jonkun kirjan lehden, jota hän voisi lukea, löytämättä kuitenkaan muuta painettua kuin ammuslaatikoiden kylkiin painetut muutamat sanat ja tupakkapussin takapuolelle painetun ilmoituksen. Siellä ei näyttänyt olevan hänelle mitään sopivaa tehtävää. Hän oli jo levännyt eikä halunnut makailla enää hän alkoi kävellä edestakaisin huoneen toisesta nurkasta toiseen. Ja kävellessään hän viimeaikaiseen totuttuun tapaansa rupesi miettimään onnettomuuksiaan. Äkkiä hän suoristautui säpsähtäen. Hän oli tietämättään vetäisyt revolverinsa esille. Seisoessaan siinä kirkas kylmä ase kädessään hän katseli sitä järkytettynä. Kuinka hän oli tullut vetäisseeksi sen huotrasta? Hän ryhtyi vaikeasti muistelemaan äskeisiä ajatuksiaan, mutta ei muistanut ainoatakaan sellaista, mikä olisi aiheuttanut hänen tekonsa. Hän huomasi kuitenkin, että hänellä oli huomattava taipumus työntää kätensä revolveriaan kohti. Se voi ehkä johtua siitä tavasta, mihin hän alituisesti harjoitellessaan oli tottunut. Mutta se voi johtua siitäkin kummallisesta tunteesta, mitä hän tuskin ajattelikaan, tuosta viimeaikaisesta läheisestä ja välttämättömästä tuon aseen ja hänen välisestä suhteesta. Hän hämmästyi huomatessaan sen, sillä vaikka kohtalo olikin katkeroittanut hänet, paloi kuitenkin elämänhalu voimakkaasti hänessä jos hän olisi ollut niin onnettomassa tilanteessa, sellaisella erotuksella kuitenkin, ettei kukaan ihminen haluaisi sulkea häntä vankilaan eikä ottaa hänen henkeään, tunsi hän, että hänen polttava kiihkonsa saada olla vapaana ja puolustaa itseään ei olisi ollut niin voimakas. Sillä elämän mahdollisuudet eivät todellakaan tuntuneet hänestä valoisilta. Hän oli jo alkanut epäillä, voiko hän milloinkaan enää palata kotiinsa. Mutta antautuminen Aran raukan tapaan, käsirautoihin alistuminen ja vankilaan joutuminen, juopuneen kerskailevan paimenen läheisyydestä pakeneminen ja suostuminen siihen, että joku rajalla oleskeleva roisto, joka vain halusi saada uuden kolon revolverinsa perään, saisi ampua hänet kylmäverisesti, sellaiseen ei Duane luullut ikinä voivansa suostua, koska hänen oli mahdotonta olla taistelematta. Sillä hetkellä oli hän antautunut vain kohtalon ja synnynnäisen luonteensa johdettavaksi. Tämän jälkeen täytyi tämän revolverin muuttua kuin osaksi hänestä itsestään. Ja heti siinä paikassa hän ryhtyi harjoittelemaan sen esillevetäisemistä, minkä hän oli keskeyttänyt pitkäksi aikaa. Nyt se tuntui hänestä ankaralta, katkeralta ja kuolettavan tärkeältä. Hänen ei tarvinnut laukaista revolveriaan, sillä tarkkuus on lahja, ja hän oli saavuttanut sen. Nopeutta sen esilevetäisemisessä voitiin kuitenkin lisätä, ja hän päätti saavuttaa siinäkin sellaisen taidon kuin jollekin ihmiselle suinkin voi olla mahdollista. Hän seisoi liikkumatta paikallaan, hän käveli edestakaisin, hän istuutui, pani pitkäkseen ja asettui mitä kummallisimpiin asentoihin, ja jokaisesta asennosta hän harjoitteli revolverinsa esille vetäisemistä, harjoitteli sitä, kunnes oli hikinen ja väsynyt, kunnes hänen käsivarttaan pakotti ja hänen sormiaan poltti. Hän päätti jatkaa näitä harjoituksiaan joka päivä. Se oli ainakin jonkinlaista työtä, mikä auttaisi häntä päivien väsyttävien tuntien kuluttamisessa. Myöhemmin hän meni pihalle pumpulipuiden viileään varjoon. Sieltä hän voi nähdä melkein koko laakson. Duane tunsi, että tällainen kaunis paikka olisi ilahduttanut häntä erilaisissa olosuhteissa. Eusren maja oli rinteen ensipenkereellä ja Duane voi katsella koko laaksoa kiivettyään muutamia kymmeniä metrejä korkeammalle. Se oli todella oikea henkipattojen alue. Hän näki paljon meksikolaisia, jotka tietysti olivat hyvissä väleissä Blandin kanssa. Sitten hän huomasi suunnattoman suuria karkeasti kyhättyjä lotjia, jotka oli kiinnitetty joen äyrääseen. Rio Grande vyöryi eteenpäin korkeiden pengerten välissä. Leveän keltaisen virran yli oli jännitetty teräsköysi, jonka keskipaikka oli kovasti mutkalla ja muudan vanha tasapohjainen lotja, jota nähtävästi käytettiin lauttana, oli ankkurissa toisella rannalla. Laakso oli ihanteellinen piilopaikka jokaiselle henkipatolle, jonka toiminta ulottui laajalle alueelle. Takaa ajoa tarvittiin tuskin pelätä Rim rokin vaikeakulkuisilla teillä. Ja Laakson yläpäätä voitiin puolustaa melkein millaista myötävirtaa saapuvaa miesjoukkoa vastaan tahansa. Meksikon puolelle voitiin taas päästä helposti ja nopeasti. Duanea hämmästytti kuitenkin se, kuinka Bland kuljetti karjaa joelle ja hän arvaili, pääsikö rosvo todella vapaaksi varastetusta karjastaan käyttämällä lothia. Duane oli kai viipynyt melko kauan kukkulalla, koska hän palatessaan majaan näki Eusren hääräävän ahkerana tulen ääressä. Kas niin, olen iloinen nähdessäni, etteivät poskenne ole enää niin kalpeat kuin äsken, sanoi Eusre kuin tervehdykseksi. Tulkaa sisään, sillä päivällinen on pian valmis. Tällä leirillä on sentään ehdottomasti muudan sovittavakin puoli. Mikä sitten, kysyi Duane. Täällä on riittävästi hyvää mehuisaa paistia syötäväksi. Eikä se maksa mitään. Mutta se maksaa vaikeita ratsastusmatkoja ja huolia, oman tunnon vaivoja ja kovaa elämää, vai mitä? En ole lainkaan varma tuosta pahasta omasta tunnosta. Minua se ei ainakaan ole milloinkaan vaivannut. Ja mitä henkeen tulee, niin sitähän pidetään hyvin halpana täällä Teksasissa. Kuka Bland on, kysyi Duane vaihtain äkkiä puheenaihetta. Mitä tiedätte hänestä? Emme tiedä, kuka hän on tahi mistä hän on kotoisinkaan, vastasi Eusre. Se seikka on aina askarruttanutkin miesten ajatuksia. Hänen on pitänyt olla nuori mies saapuessaan Teksasiin. Nyt hän on keski-iässä. Muistan, kuinka hän vuosia sitten haasteli hiljitysti sekoittamatta puheeseensa sellaisia raakuuksia kuin nyt, ja hän osasi käyttäytyäkin säädyllisesti. Bland ei ole luullakseni hänen oikea nimensäkään. Hän tietää paljon, osaa parantaa tautinne ja käsittelee hyvin kätevästi kaikkia työvälineitä. Hän on sellainen, että hän osaa hallita toisia. Tänne saapuu alituisesti henkipattoja yhtyäkseen hänen joukkoonsa ja ellei pelaamista ja revolverileikkejä olisi, olisi hänellä täällä tuhansia miehiä. Kuinka paljon miehiä hänellä nyt on? Ei luultavasti sataakaan. Mutta lukumäärä vaihtelee. Sitten hänellä on muutamia pienempiä piilopaikkoja virran ylä- ja alajuoksun varrellakin. Karjanlaitumillakin hänellä on miehiä kuinka hän voi pitää silmällä niin suurta voimaa, kysyi Duane. Ja erittäinkin, kun hänen joukossaan on vain pahoja miehiä. Luke Stevens sanoi, ettei hän hyväksy Blandia. Ja kuulin kerran jossakin, että Bland on oikea paholainen. Aivan niin, sellainen hän juuri on. Hän on kova kuin Pia ja kiivas eikä hänellä milloinkaan ole ollut muita ystäviä kuin lähimmät apulaisensa, Dave Rook ja Chess Allovey. Hän on aina valmis ampumaan. Hän on tappanut paljon miehiä, muutamia aivan syyttömiäkin. Syy, miksi henkipatot kokoutuvat hänen luokseen, on se, että oleskeleminen hänen luonaan on turvallista ja että hän tulee hyvin toimeen. Hän on rikas. Hänellä sanotaan olevan satoja tuhansia pesoja kätkettynä jonnekin ja paljon kultaa. Mutta hän antaa rahojen pyöriä. Hän pelaa aina silloin, kun hän ei ole poissa karjankuljetusmatkoillaan. Hän oikein syytää rahoja ympärilleen. Ja seikka onkin sellainen, että siellä, missä hän on, on aina paljon rahaa liikkeellä. Se pitää joukon koossa. Likaisia, verisiä rahoja. Tuntuu ihmeelliseltä, ettei häntä ole tapettu, kun ajattelee, että hän on elänyt kaikki nämä vuodet täällä rajalla, huudahti Duane. No niin, vastasi Eusre kuivasti, hän on vain ollut nopeampi liikkeissään kuin kaikki muut, jotka ovat yrittäneet ampua häntä, siinä kaikki. Eusren vastaus pikemminkin vähensi duonen hetkellistä mielenkiintoa. Sellaiset huomautukset panivat aina hänen ajatuksensa kiertämään häntä itseään koskevissa seikoissa. Puhuakseni vielä tästä käden nopeasta leikistä, jatkoi Eusre on leirissä keskusteltu melkoisesti tavastanne vetäistä revolverinne esille. Tiedätte kai sen, Buck, ettei meidän laisten takaa ajettujen miesten joukossa mikään herätä niin suurta kunnioitusta kuin taitava revolverin käyttäminen. Kuulin Blandin sanovan nyt iltapäivällä ja sanovan sen vakavasti ja miettiväisesti, ettei hän ole milloinkaan nähnyt teidän vertaistanne. Hän sanoi katsoneensa teihin tarkasti, mutta ei ollut erottanut kätenne liikettä, kun vetäisitte. Ja kaikilla muillakin miehillä, jotka olivat nähneet teidän ja Bosomerin kohtauksen, oli jotakin sanomista. Bo on yhtä taitava käyttämään revolveriaan kuin joku toinenkin tässä leirissä, paitsi Chess Allovaita ja ehkä Blandia itseään. Chess on tahi oli oikea kapteeni revolverin käytössä. Eikä hän totisesti pitänyt noista teidän nopeuttanne kuvailevista puheista. Bland oli rehellinen tunnustaessaan sen, mutta ei hänkään pitänyt siitä. Muutamat miehet olivat taipuvaisia väittämään nopeata vetoanne sattumaksi, mutta useimmat olivat toista mieltä. Ja kaikki vaikenivat, kun Bland kertoi, kuka ja millainen isänne oli ollut. Näin muistaakseni kerran isänne tuollaisessa revolverikahakassa Santonessa vuosia sitten. Pistin aironi tänään noiden miesten sekaan ja sanoin, mikä teitä vekkuleita nyt vaivaa. Perääntyikö nuori duone tuumaakaan, kun bos syöksyi karjuen ulos nähden vain verta? Eiköhän ollut kylmä, tyyni ja vakavahuulinen ja eivätkö hänen silmänsä ymmärtäneet pon aikomusta? Entä sitten tuo salaman nopea vetäisy? Ettekö kaikki voi ymmärtää sitä perityksi taidoksi? Eusren raollaan olevat silmät välähtivät ja hän antoi vatkaamalleen Taikinalle aikamoisen läimäyksen jauhoisella kädellään. Nähtävästi hän oli julistautunut Duonen puolustajaksi ja toveriksi ollen niin ylpeä kuin vanhus voi olla nuoren iha-ilemansa miehen tuttavuudesta. Niin jatkoi hän hetkisen kuluttua, siten olette tullut tunnetuksi täällä rajalla, Buk. Ja korttinne oli korkea valta. Saatte olla aivan rauhassa todellisten revolverisankarien ja sellaisten miesten kuin Blandin, Allovain, Rukkin ja joukkojen muiden johtajien puolelta. Nämä todelliset miehet ovat kaikissa tapauksissa miehiä, kuten ymmärrätte, ja ellette suututa heitä, eivät he sekaudu sen enemmän asioihinne kuin tekään heidän. Mutta täällä joen rantamilla on paljon tuollaisia Bosomerinkin kaltaisia miehiä. He haluavat kaikki nitistää teidät hengiltä. Ja jokainen kaupunki, minne ratsastatte, kaivaa kyllä esille jonkun juopuneen paimenen tahi pitkätukkaisen kerskailevan revolverisankarin tahisheriffin, ja nämä miehet tulevat kiihoittamaan väkijoukkoja ja vaatimaan huutaen henkeänne. Se on teksasilaista siinä. Teidän pitää piiloutua ikuisiksi ajoiksi kallioisiin viidakkoihin, tahi sitten tappaa tuollaiset miehet. Buk, nämä eivät varmasti ole iloisia uutisia teidän laisellenne rehelliselle miehelle. Kerron tämän teille sen vuoksi, että olen ruvennut pitämään teistä, ja siksi, että huomasin heti teidän olevan tottumattoman näihin rajaseudun tapoihin. Syökäämme nyt ja sitten menemme ulos näyttämään miehille, ettette pakoille. Kun Duane poistui tuvasta Eusren mukana, alkoi aurinko laskea Meksikoon joen toiselta puolen kohoavien vuorten taakse. Laakso näytti liian avonaiselta lounaaseen päin. Se oli rauhallinen ja kaunis. Jossakin läheisyydessä sijaitsevassa talossa lauloi joku nainen, ja tiellä duane näki erään pienen meksikolaisen pojan ajavan kotiin muutamia lehmiä, joista yhdellä oli kello kaulassa. Naisen suloinen, iloinen ääni ja paljasjalkaisen pojan vihelteleminen eivät tuntuneet sopivan ollenkaan tähän paikkaan. Eusre saapui hetkisen kuluttua aukiolle niiden kömpelöiden rakennusten edustalle, jotka Duanekin muisti. Hän oli astumaisillaan siihen kohtaan Tomussa, missä Bosomer oli tullut häntä vastaan. Ja hän raivostui äkkiä huomatessaan, että se voi järkyttää häntä niin kummallisesti. Menkäämme hetkiseksi tänne, sanoi Eusre. Duanen oli pakko taivuttaa päätään mennessään ovesta. Hän huomasi tulleensa melko suureen tiiliseinäiseen ja risukattoiseen huoneeseen. Se oli täynnä kömpelösti tehtyjä lavitsoita, pöytiä ja tuoleja. Eräässä nurkassa oli erityisellä lavitsalla nassakoita ja tynnyreitä vierekkäin. Muudan meksikolainen poika sytytti lamppuja, jotka oli kiinnitetty kattoparuja kannattaviin pylväihin. Ainoa mies, joka tulee katselemaan teitä tarkasti, on Benson, sanoi Eusre. Hän omistaa paikan ja myy ryyppyjä. Miehet sanovat häntä kaninin naama Bensoniksi, koska hän aina vilkuilee kaikille suunnille ja kuuntelee höröllä korvin. Älkää välittäkö hänestä, vaikka hän katselisikin teitä, Buck. Benson pelkää kuolakseen jokaista uutta tulokasta, joka saapuu Blandin leiriin. Ja se johtuu luullakseni siitä, että hän on käyttäytynyt kehnosti jotakin kohtaan hän piileskelee täällä. Mutta hän ei pelkää ketään seriffiä eikä vartijaa. Miehet, jotka kannattavat heitä, eivät käyttäydy kaninin naama Bensonin tapaan. Hän pakoilee jotakin henkilöä, joka ajaa häntä takaa tappaakseen hänet. Odotan aina näkeväni jonkun miehen tulevan ratsain tänne ja vetäisevän revolverinsa esille ampuakseen Bensonin. Se ei luullakseni pahoittaisi lainkaan mieltäni. Duane katsahti ylimalkaisesti sanotulle suunnalle huomaten erään hennon ja laihan miehen, jonka naama näytti tavattoman kalpealta verrattuna hänen ympärilleen kokoontuneiden miesten punaisiin, päivettyneihin ja tummiin kasvoihin. Se oli kuin ruumiin naama. Mustat viikset riippuivat, suuri musta hiuskihara oli valahtanut otsalle ja syvälle kuoppiinsa painuneet tuijottavat silmät vilkuilivat kaikille suunnille pistävästi mies käyttäytyi levottomasti, valppaasti ja hermostuneesti. Hän nojasi kätensä pöytään, joka toimitti tiskin virkaa, ja katsoa tuijotti Duaneen. Mutta kohdattuaan duonen katseen hän kääntyi äkkiä ryhtyen tarjoilemaan viinaa. Mitä teillä on häntä vastaan, kysyi Duane istutuessaan Eusren viereen. Hän kysyi sitä pikemminkin sanomisen halusta kuin mielenkiinnosta. Mitä hän välitti ilkeästä, takaa ajetusta, arasta rikollisesta? Ehkä se on vain itsepäisyyttä minun puoleltani, vastasi Eusre anteeksi pyytävästi. Sellainen henkipatto ja rosvo kuin minä olen ei suinkaan voi olla ärtyisäkään. En ole kuitenkaan milloinkaan varastanut muuta kuin karjaa joltakin karjanomistajalta, joka ei ole sitä osannut kaivatakaan. Mutta tämä benson luovutti erään pienen tytön Blandille. Tytönkö, kysyi Duane nyt todella tarkkaavaisena. Niin. Bland on oikea naisten lumooja. Poistuttuamme täältä kerron teille tuosta tytöstä. Muutamat miehistä näyttävät haluavan tutustua teihin enkä voi puhua päälliköstä heidän kuulensa. Seuraavana puolituntina kulki moni henkipatto Eusren ja Duanen ohi, pysähtyi tervehtimään tahi istuutui hetkiseksi juttelemaan. He olivat kaikki raakoja, äänekkäitä, iloisia ja hyväluontoisia miehiä. Duane vastasi kohteliaasti ja miellyttävästi hänelle kohdistettuihin sanoihin, mutta kieltäytyi päättäväisesti juomasta ja pelaamasta. Hänet oli nähtävästi hyväksytty jollakin tapaa heidän joukkoonsa kuuluvaksi. Kukaan ei vihjaissut eikä viitannut hänen taisteluunsa Bosomerin kanssa. Duane näki helposti, että Eusrea hyvin suosittiin. Muudan henkipatto lainasi häneltä rahaa ja Muudan pyysi tupakkaa. Illan pimettyä suuri huone oli täynnä henkipattoja ja meksikolaisia, joista useimmat pelasivat korttia. Nämä pelaajat, erittäinkin meksikolaiset, olivat tarkkaavaisia ja tyyniä. Vain juopottelevat ja vetelehtivät miehet melusivat. Duane oli nähnyt ennenkin pelipaikkoja, muutamia kuuluisiakin San Antoniossa ja El Pasossa ja joitakin sellaisissa rajakaupungeissa, joissa lupa voitiin saada helposti. Mutta tämä kaninin naama Bensonin paikka tuntui hänestä sellaiselta, missä revolverit ja veitset olivat tekijöinä pelissä. Hänen ehkä hyvin tarkkanäköisistä silmistään näyttivät pelaajien aseet heidän silmiin pistävimmältä omaisuudeltaan. Useilla pöydillä oli jo kasoittain hopeaa, meksikolaisia pesoja, niin korkeissa pinoissa kuin hänen hattunsa kupu. Siellä oli paljon Yhdysvaltain kulta ja hopearahaakin. Duanen ei tarvinnut olla tottunut nähdäkseen, että panokset olivat suuria ja että suuret summat vaihtoivat omistajaa. Meksikolaiset näyttivät olevan innokkaimpia ja kiihkeimpiä pelaajia. Muutamat amerikkalaiset laskivat panoksensa pöydälle vapaasti ja ylenkatseellisesti kuin rikkaat miehet, joille ei raha merkitse mitään. Nämä viime mainitut voittivat nähtävästi, koska siellä oli henkipattotovereita, jotka punnitsivat rahojaan miettiväisin, ärein ja ahnein silmin. Juopottelevien miesten äänekäs puhelu ja nauru vaimensivat, paitsi lyhyinä väliaikoina, pelaajien hiljaisen harvasanaisen puheen. Rahat helisivät alituisesti joskus hiljaa, mutta aina sointuvasti, ja silloin, kun joku pino kaatui äkkiä, kuului hopean heleää kilinää. Tuolla koputti muudan henkipatto pöytään revolverinsa perällä, ja tuolla taasen kääri muudan kokoon dollarin seteleitä tarkastellessaan vastapelaajansa kasvoja. Äänet eivät kuitenkaan Bensonin kapakassa juuri ollenkaan lisänneet paikan tuhoainnustavaa luonnetta. Se näytti pikemminkin johtuvan noista julmista levottomista kasvoista, noista kumartuneista tarkkaavaisista päistä, noista tummista valoista ja varjoista. Siellä oli kyllä kirkkaita valoja, mutta ne synnyttivät vain sitä synkempiä varjoja. Ja varjoissa piileskeli hiljiten voitonhimo, jokin levoton ja rauhaton henki, jokin sellainen, mikä heti viittasi laittomuuksiin, varkauksiin, murhiin ja helvettiin. Bland ei olekaan täällä nyt, sanoi Eusre. Hän poistui tänään jollekin noista tavallisista matkoistaan ottaen Allovain ja muutamia muita mukaansa. Mutta hänen toinen apulaisensa, Rook, on täällä. Hän seisoo tuolla noiden kolmen miehen vieressä Bensonin läheisyydessä. Rook on tuo pieni vääräsäärinen mies, jonka kasvoista on toinen puoli ammuttu pois. Hän on silmäpuoli. Mutta hän voi varmasti nähdä tarkasti toisella silmälläänkin. Ja vieköön minut hitto, ellei tuolla ole Hardinkin? Tunnette kai hänet. Hän hallitsee yhtä suurta henkipattojoukkoa kuin Blandkin. Hardin seisoo aivan Bensonin vieressä. Katsokaa, kuinka tyyneltä ja välinpitämättömältä hän näyttää. Niin, mies on Hardin. Hän tulee tänne silloin tällöin tapaamaan Blandia. He ovat ystäviä, mikä on hyvin kummallista. Näettekö tuota meksikolaista tuolla, häntä, jolla on kultahelyjä ja pitsiä hatussaan hän on Manuel, muudan meksikolainen roisto. Hän on kiihkeä pelaaja ja tulee tänne joskus tuhlaamaan rahojaan. Hänen vieressään istuu Bill Mar, tuo mies, jolla on side päänsä ympärillä. Bill ratsasti tänne muutamia päiviä sitten muutamia tuoreita luodinreikiä nahassaan häntä on ammuttu enemmän kuin ketään toista tuntemaani miestä. Hän on aivan täynnä lyijyä. Se on kummallista, koska Bill ei milloinkaan etsi riitaa ja lähtee, kuten minäkin, mieluummin pakoon kuin ampuu. Mutta hän on Blandin paras rosvo, mainio ratsastaja ja ihmeellisen taitava käsittelemään karjaa. Ja katsokaa tuota pellavatukkaista nuorukaista. Hän on Kid Fuller, Blandin joukon nuorin. Fuller on rikkonut rauhan pahasti eikä hän tule toimeen vuottakaan täällä rajalla. Hän tappoi morsiamensa isän ja sitten kuin hänen oli pakko paeta Stastovnista, rupesi hän varastelemaan hevosia. Ollessaan täällä hän on melkein aina Blandin seurassa. Toinenkin poika joutui hunningolle ja on nyt totisesti kova pähkinä purtavaksi. Eusre jatkoi esittelyään kiinnittäen Duanen huomion toisiin miehiin sattuessaan katsahtamaan heihin. Jokainen heistä olisi ollut merkitty mies kunniallisten ihmisten joukossa. Täällä kukin istuutui paikalleen enemmän tahi vähemmän pöyhkeilevästi, riippuen entisen hurjan urhoollisuuden laadusta ja nykyisistä mahdollisuuksista. Duane, huomattuaan, että hänen sallittiin olla siellä ja että nämä peloittavat henkipatot kohtelivat häntä huolettoman ystävällisesti, tunsi tunteissaan tapahtuvan sellaisen muutoksen, että sitä voitiin melkein sanoa kauhuksi. Eikö hänen oleskelunsa täällä ollutkin vain ilkeää unta? Oliko hänellä mitään yhteistä sellaisten roistojen kanssa? Sitten hän muisti äkkiä tuskallisen todistuksen, hänkin hän oli rikollinen teksasilaisen lain mukaan ja siis henkipatto. Duane vaipui hetkiseksi kiusallisiin ajatuksiin, mutta Eusren raskas käsi palautti hänet takaisin todellisuuteen tarttumalla häntä lujasti ja varoittavasti käsivarteen. Äänten sorina, rahojen kilinä ja kovat naurunhohotukset olivat vaienneet. Huoneessa vallitsi nyt sellainen hiljaisuus, mikä nähtävästi oli johtunut jostakin tavattomasta sanasta tahi teosta, joka oli riittänyt melun vaientamiseen. Sen rikkoi käheä kirous ja jonkun lavitsan siirtäminen lattiaa pitkin. Eräs mies oli noussut. Sinä kokosit kortit, sinä. Sano se vielä kerran, kuului toinen ääni eroten suuresti toisesta tyynellä tuhoa ennustavalla sävyllään. Sanon varmasti, vastasi ensimmäinen pelaaja kiivaasti. Sanon sen vielä kolmannenkin kerran. Vihellän sen. Oletko kuuro? Sinä pitkäkyntinen roikale. Sinä kokosit kortit. Seurasi hiljaisuus syvempi kuin ennen ja paljon puhuva. Mikäli Duonen näki, ei kukaan henkipatto liikahtanutkaan vähään aikaan. Sitten syntyi huoneessa äkkiä kummallinen sekamelska, kun miehet nousivat, juoksivat ja sukelsivat kaikkialle. Juoskaa tahi kumartukkaa, huusi Eusre Duanen korvaan, sanottuaan sen hän hyökkäsi ovelle. Duane riensi hänen jälkeensä. He joutuivat tunkeilevan joukon keskelle. Kumeat revolverin laukaukset ja käheät huudot karkoittivat joukon, jonka keskelle Duanekin oli joutunut, päistikkaa pimeään. Siellä se pysähtyi ja useat miehet tirkistivät huoneeseen. Ketäkin oikeastaan uhkasikaan, kysyi muudan henkipatto. Bud Marsia vastasi toinen. Ensimmäiset laukaukset olivat varmasti Budin ampumat. Hyvästi, kid. Vuoronsa kullakin jatkoi kolmas. Kuinka monta laukausta ammuttiin? Muistaakseni kolme tahi neljä. Kolme kovaa ja yksi heikompi. Heikompi lähti Kidin kolmekasista. Siellähän Kid vielä rähisee. Hän ei siis sittenkään keikahtanut. Nyt alkoivat useimmat henkipatot pujahdella takaisin huoneeseen. Duane oli jo mielestään nähnyt ja kuullut tarpeeksi Bensonin kapakassa yhdeksi illaksi ja lähti sen vuoksi hitaasti kävelemään katua pitkin. Eusre saavutti hänet hetkisen kuluttua. Ei kumpikaan haavoittunut vaikeasti, mikä on hyvin kummallista, sanoi hän. Tuo poikanen, nuori Fuller, josta kerroin teille, juopotteli ja menetti rahaa. Hän menetti järkensäkin uhmatessaan Budia siten. Bud on niin rehellinen pelaaja kuin joku toinenkin. Joku tarttui Budin käteen, jolloin hän ampui kattoon. Fullerin käsivarsi vain haavoittui hän osui vain erääseen meksikolaiseen. Kuudes luku. Seuraavana aamuna Duane huomasi olevansa hyvin alakuloinen ja toivoton. Toivoen saavansa olla yksinään hän lähti kävelemään erästä tietä pitkin, joka kiersi joen jyrkkää kalliorantaa, miettien miettimistään. Hetkisen kuluttua hän teki sellaisen johtopäätöksen, että hänen laitansa oli kai sen vuoksi hullusti, ettei hän voinut alistua kohtataloonsa. Hän kauhistui niitä mahdollisuuksia, joita sattuma näytti varanneen hänelle, voimatta kuitenkaan uskoa, että toivo olisi vielä kokonaan mennyttä, vaikkei kyennytkään sanomaan, mitä hänen olisi tehtävä. Hän oli tarpeeksi ymmärtäväinen ja järkevä huomatakseen vaaransa, joka uhkasi yhtä paljon hänen miehen luonnettaan kuin hänen henkeäänkin huomattuaan pitävänsä kunniaa ja rehellisyyttä paljon suuremmassa arvossa kuin henkeään hän käsitti, ettei hänen ole hyvä oleskella yksinään. Mutta hänestä tuntui kuitenkin siltä, että hänen oli alistuttava kuukausia, ehkäpä vuosikausia kestävään yksinäisyyteen. Toinenkin seikka hämmästytti häntä. Päivän kirkkaassa valossa hän ei voinut palata siihen mielentilaan, johon hän vaipui hämärissä, pimeässä ja yöllä. Päivisin nämä näyt tuntuivat hänestä sellaisilta, jollaisia ne todellisuudessa olivatkin, hänen oman tuntonsa luomilta kuvitteluilta. Hän voi karkoittaa ne silloin ajatuksistaan, voiden tuskin uskoa, että nämä kummalliset mielikuvat tahi kuvittelut olivat vaivanneet ja kiusanneet häntä, vieden häneltä unen ja tehden hänet sairaaksi. Sinä aamuna Duane vietti ikävän tunnin koettaessaan pakottaa horjuvaa mieltänsä jonkun päätöksen tekemiseen. Vihdoin hän päätti kiinnittää huomionsa kaikkien kohtaamaansa ja siten unhottaa itsensä niin paljon kuin suinkin. Hän oli nyt saanut tilaisuuden katsella tarkasti, millaista henkipaton elämä todellisuudessa oli, ja aikoi pakottaa itsensä uteliaaksi, myötämieliseksi ja tarkkanäköiseksi. Ja hän aikoi jäädä laaksoon siihen saakka, kunnes siellä olomahdollisuudet haihtuisivat tahi, kunnes olosuhteet karkoittaisivat hänet jälleen epävarmalle tielle. Kun hän palasi majaan, valmisti Eusre juuri päivällistä. "Kuulkaahan, Buk, minulla on uutisia teille", sanoi hän, ja hänen äänensä ilmaisi ylpeyttä joko sellaisten uutisten tietämisestä Tahi Duonen toveruudesta. Muudan Bradyniminen mies tuli tänne ratsain tänään. Hän oli kuullut jotakin teistä, ja kertoi tuosta pataessasta, jolla ampumanne paimenen Bainin saamat haavat peitettiin. Sitten on kuulemma eräs karjanomistaja ammuttu muutaman lähteen luona parinkymmenen penikulman päässä Velstonista. Olen varma, ettette ole syyllinen siihen. En todellakaan, vastasi Duane. Teitä syytetään kuitenkin siitäkin. Ei ole mitään tavatonta, että miestä syytetään revolverileikeistä, joissa hän ei ole ollut mukanakaan. Ja Buk, jos joskus tulette kuuluisaksi, kuten minusta jo näyttää, tullaan teitä syyttämään monesta rikoksesta. Nämä rajaseudut tekevät teistä henkipaton ja murhaajan. No niin, tämä riittää jo tästä asiasta. Minulla on muitakin uutisia. Teitä on ruvettu suosimaan. Suosimaanko? Mitä tarkoitatte? Tapasin Blandin vaimon tänä aamuna. Hän oli nähnyt teidät eilen, kun ratsastitte tänne ja haluaa nyt mielellään tutustua teihin, kuten muutamat toisetkin leirin naiset. He haluavat aina tutustua uusiin tänne saapuneihin miehiin. Heidän elämänsä täällä on niin yksinäistä, että he haluavat kuulla uutisia kaupungeista. Eusre, en tahtoisi olla epäkohteliaskaan, mutta mieluummin pysyisin sentään erilläni jokaisesta naisesta, vastasi Duane. Sitä juuri pelkäsinkin. En halua moittia teitä, koska naisiin ei mielestäni ole luottamista. Toivon teidän kuitenkin haluavan puhella vähän tuon yksinäisen tyttöraukan kanssa. Ketä tyttöä tarkoitatte, kysyi Duane hämmästyneenä. Enkö kertonut teille Jenniestä, tuosta tytöstä, jota Bland pitää täällä vankinaan ja jonka varastamisessa kaninin naama Benson auttoi häntä? puhuitte kyliä jostakin tytöstä ilmaisematta muuta. Kertokaa minulle nyt, vastasi Duane kiivaasti. Minulle on kerrottu asia näin. Ehkä se on juuri niin, ehkä ei. Muutamia vuosia sitten matkusti Benson joen toiselle puolen ostamaan meskalia ja muita juomia. Hän livahtaa sinne silloin tällöin aina jonkun ajan kuluttua. Ja toimitettuaan ostoksensa kohtasi hän erään meksikolaisjoukon, jolla oli mukanaan muutamia valkoisia vankeja. En tiedä varmasti, mutta luultavasti siellä taisteltiin, ehkäpä murhattiinkin joitakin ihmisiä. Benson toi kaikissa tapauksissa tytön tänne, tyttö oli silloin enemmän kuollut kuin elävä. Mutta sitten saatiinkin selville, että hän olikin melkein nälkään kuolemaisillaan ja suunniltaan pelosta hänelle ei oltu tehty mitään pahaa. Silloin oli tyttö noin 14-vuotias. Benson sanoi suunnitelleensa, että hän ottaa tytön kapakkaansa myymään ryyppyjä ja muuta sellaista. Mutta en ole milloinkaan luottanut suuresti kaninin Bensonin sanoihin. Bland näki tytön melkein heti ja otti hänet luokseen, osti hänet Bensonilta. Voitte lyödä vaikka vetoa siitä, ettei Bland tehnyt sitä ritarillisuudesta. En väitä kuitenkaan sitä vastaan, tiedän vain sen, että Jennien on sittenkin ollut parempi oleskella Kate Blandin luona. Hän on kyllä ollut kova tytölle, mutta hän ei ole sallinut Blandin eikä muidenkaan miesten kohdella tyttöä häpeällisesti. Viime aikoina on Jennie kasvanut hyvin kauniiksi neidoksi ja Kate on sanomattoman mustasukkainen hänelle. Aavistan Blandin asunnossa tapahtuvan piakkoin jotakin kamalaa. Sen vuoksi haluaisin, että tulisitte sinne kanssani. Bland on tuskin milloinkaan kotonaan. Hänen vaimonsa on kutsunut teidät sinne. Jos hän vain rakastuu teihin, kuten. Niin se sotkisi kyllä asioita. Mutta teidän pitää puhutella Jennietä ja ehkä voitte auttaakin häntä. Muistakaa, etten ole vihjaissut mitään. Haluan vain tutustuttaa teidät toisiinne. Olette mies ja kykenette ajattelemaan puolestanne. Minullakin oli kerran pieni tyttönen ja jos hän olisi saanut elää, olisi hän nyjän kokoinen. Ja vannon, etten missään tapauksessa olisi sallinut hänen oleskella Blandin asunnossa. Suostun tulemaan mukaanne, EUSRE. Viekää minut vain sinne, vastasi Duane. Hän tunsi Eusren katseen kohdistuvan itseensä, mutta vanhalla henkipatolla ei ollut enää mitään sanomista. Iltapäivällä lähti Eusren matkalle Duanen kanssa ja hetkisen kuluttua he jo saapuivatkin Blandin asunnolle. Duane muisti sen samaksi taloksi, jonka ovelta muudan kaunis nainen oli katsellut hänen ratsastustaan ohi, vaikka hän ei enää voinut muistaakaan, minkä näköinen nainen oli ollut. Talo oli samanlainen kuin muutkin laaksossa sijaitsevat tiilirakennukset, se oli vain suurempi, sijaiten kauniilla paikalla melko korkealla kummulla eräässä pumpulipuumetsikössä. Ikkunoissa ja kuistissa oli todisteita naisen käden huolellisuudesta. Duane näki avonaisesta ovesta vilahdukselta kirkkaanvärisiä meksikolaisia makuhuopia ja mattoja. Eusre koputti ovenpieleen. Tekö siellä olette, eusre, kysyi joku tyttö hiljaa epäröiden. Hänen äänensä sävy, melko syvä ja arka, järkytti Duanea. Hän arvaili, minkä näköinen tyttö mahtanee ollakaan. Niin minä täällä olen, Jennie. Missä rouva Bland on? vastasi Eusre. Hän meni Degerin luo. Siellä on joku sairaana, sanoi tyttö. Eusre kääntyi ja kuiskasi jotakin hyvästä onnesta. Henkipaton silmän isku korosti Duonen mielestä tilanteen tärkeyttä. Jennie, tule pihalle tahi päästä meidät sisään. Täällä on sama nuori mieskin, josta kerroin sinulle, sanoi Eusre. Ah, en voi. Olen niin. Viis siitä, miltä näytät, keskeytti henkipatto kuiskaten. Tässä ei ole nyt aikaa välittää sellaisesta. Täällä on nuori duane. Jennie hän ei ole mikään rosvo eikä varas, vaan aivan erilainen kuin me muut. Tule pihalle, Jennie, niin ehkä hän. Eusre ei lopettanut lausettaan. Hän oli puhunut hiljaa katsellen samalla kaikille suunnille mutta hänen sanansa riittivät tuomaan tytön äkkiä pihalle. Hän ilmestyi oviaukkoon alasluoduin silmin ja posket hieman punoittavina. Tytöllä oli kauniit surulliset kasvot ja vaalea tukka. Älä lainkaan häpeile, jennie, sanoi EUSRE. Sinulla ja duanella on nyt tilaisuus keskustella hieman toistenne kanssa. Menen hakemaan rouva Blandia, mutta en kiiruhda. Sanottuaan sen Eusre poistui pumpulipuumetsikköön. "Olen iloinen saadessani tutustua teihin, neiti Jennie", sanoi Duane. "Eusre ei muistanutkaan ilmoittaa sukunimeänne. Hän pyysi vain minua tulemaan." Duanen yritys olla miellyttävä keskeytyi äkkiä, kun Jennie avasi silmänsä katsoakseen häneen. Hän tunsi järkyttyvänsä jotenkin. Jennien harmaat silmät olivat kauniit, vaikka niiden kauneus ei ollutkaan keskeyttänyt hänen puhettaan. Hän oli näkevinään surullisen toivon ja epäilyn välisen taistelun loistavan jennien tutkivasta katseesta. Tyttö tuijotti häneen yhä eikä voinut rikkoa hiljaisuutta. Hetki ei ollut mikään tavallinen. Miksi olette tullut tänne? kysyi tyttö vihdoin tulin katsomaan teitä, vastasi Duane iloisesti saadessaan puhua. Mutta miksi? No niin, Eusre ajatteli, hän halusi, että puhuttelisin teitä, ilahduttaisin teitä vähän, vastasi Duane hieman laimeasti, sillä tytön vakava katse hämmensi häntä. Eusre on niin hyvä. Hän on ainoa henkilö tässä hirveässä paikassa, joka on ollut hyvä minulle. Mutta hän pelkää blandia hän sanoi teitä erilaiseksi. Kuka olette? Duane sanoi sen hänelle. Ette siis ole varas ettekä rosvo, ette murhaaja ettekä mikään sellainen paha mies, jonka on ollut pakko paeta tänne piileskelemään. En totisesti, vastasi Duane koettaen hymyillä. Miksi siis olette tullut tänne? Olen pakosalla. Tiedätte kai, mitä se merkitsee. Jouduin kaksintaisteluun tuolla kotona ja sitten minun oli pakko paeta. Kun asia unhotetaan, toivon voivani palata tasaisin. Mutta ette voi elää rehellisesti täällä. Kyllä, luullakseni. Ah, tiedän millaisia nämä henkipatot ovat. Niin te olette erilainen. Hän ei kääntänyt jännitettyä katsettaan duonesta, mutta toivo alkoi syttyä hänen sydämessään ja hänen nuorten kasvojensa kovat piirteet alkoivat pehmetä. Jokin suloinen ja lämmin liikutti syvästi duonen mieltä, kun hän huomasi onnettoman tytön alkavan luottamuksen. Ah hyvä Jumala, ehkä juuri te voitte pelastaa minut ja viedä minut täältä pois ennen kuin se on liian myöhäistä. Duane tunsi kiihtyvänsä niin ehkä sen voin tehdä, vastasi hän heti. Tyttö näytti tukahduttavan sokean mielijohteensa heittäytyä hänen syliinsä. Hänen poskensa hehkuivat, hänen huulensa vapisivat ja hänen rintansa kohoili risaisen puseron alla. Sitten alkoi puna haihtua ja hän joutui jälleen epäilyksiensä valtaan. Se ei voi olla mahdollista. Himoitsette vain minua, kuten Bland ja kaikki muutkin. Duane ojensi pitkän käsivartensa tarttuen tyttöä olkapäähän ja pudistaen häntä. Katsokaa minua suoraan silmiin. Maailmassa on rehellisiäkin miehiä. Eikö teillä ole isää tai veljeä? He ovat kuolleet, rosvot tappoivat heidät. Asuimme dimmit maassa. Minut ryöstettiin, vastasi Jenniä nopeasti. Hän ojensi kätensä rukoilevasti Duanea kohti suokaa minulle anteeksi. Uskon ja tiedän teidät hyväksi. Olin vain olen aina sellaisen pelon vallassa, olen melkein puoleksi mieletön, olen jo melkein unhottanut, miltä rehelliset miehet näyttävät. Herra Duane, tahdotteko auttaa minua? Kyllä, Jennie, hyvin mielelläni. Mutta sanokaa minulle, kuinka? Mitä minun pitää tehdä? Onko teillä mitään suunnitelmaa? Ah ei! Mutta viekää minut pois täältä. Lupaan koettaa, vastasi Duane vaatimattomasti. Mutta se tulee kuitenkin olemaan melko vaikeaa. Minun pitää ajatella tarkasti asiaa ja teidän täytyy auttaa minua. On niin paljon seikkoja, joihin meidän pitää kiinnittää huomiomme. Hevosiin, eväihin, teihin ja sitten sopivimpaan hetkeen, jolloin voimme yrittää. Vahditaanko teitä kuin vankia? Ei, olisin voinut paeta montakin kertaa, mutta olen pelännyt. Olisin vain joutunut yhä pahempiin käsiin. Eusre on sanonut minulle sen. Rouva Bland lyö minua ja antaa minun nähdä nälkää, mutta hän on suojellut minua mieheltään ja muilta roistoilta. Hän on ollut minulle niin hyvä ja olen siitä hänelle kiitollinen. Hän ei ole tehnyt sitä kuitenkaan rakkaudesta minuun, sillä hän on aina vihannut minua. Ja viime aikoina hän on tullut mustasukkaiseksikin. Tänne saapui kerran eräs Spence-niminen mies, niin hän ainakin nimitti itseään. Hän koetti olla ystävällinen minulle, mutta rouva ei sietänyt sitä, koska hän oli itse rakastunut mieheen. Hän on oikein ilkeä nainen. Bland ampui vihdoin Spensen ja se loppui siihen. Hän on ollut mustasukkainen aina siitä asti. Olen kuullut hänen riitelevän Blandin kanssa minusta. Hän vannoo tappavansa minut mielummin kuin luovuttavansa minut Blandille, mutta Bland nauraa vain hänelle. Sitten olen kuullut Jess Alvain koettavan taivuttaa Blandia antamaan minut hänelle. Mutta silloin ei Blandia naurata. Vain muutamia päiviä sitten ennen Blandin poistumista olivat asiat jo kehittyä huippuunsa. En voinut nukkua ja toivoin, että rouva Bland tappaisi minut. Tapan itseni varmasti, jos he tekevät minulle väkivaltaa. Duane, teidän pitää toimia nopeasti, jos haluatte pelastaa minut. Huomaan sen nyt, vastasi Duane miettiväisesti. Luulen rouva Blandin pettämisen olevan kaikkein vaikeinta. Jos hän vain rupeaa epäilemään minua, osuttaa hän heti kimppuuni kaikki henkipatot. Ihan varmasti. Teidän pitää sen vuoksi olla hyvin varovainen ja nopea. Millainen nainen hän oikeastaan on, kysyi Duane. Hän on, hän on hävytön. Olen kuullut, kuinka hän seurustelee rakastajiensa kanssa. He juovat itsensä joskus juovuksiin blandin poissa ollessa. Hänellä on hirmuinen luonne ja sitten hän on hyvin turhamainen. Hän pitää imartelusta. Ah, te voisitte pettää hänet hyvin helposti, jos vain viitsisitte teeskennellä, että olette rakastunut häneen. Teeskennelläkö sellaista, keskeytti Duane. Jennie käänsi urhoollisesti häpeilevän katseensa häneen. Tyttöseni, olen valmis tekemään jotakin vielä paljon pahempaakin voidakseni viedä teidät täältä pois, sanoi Duane suoraan. Mutta Duane, sanoi tyttö änkyttään, Blan tappaa teidät. Duane ei vastannut mitään tähän. Hän koetti tukahduttaa rinnastaan kumpuilevan kummallisen kiihkon, tuon entisen mielenliikutuksen, tappamisvaiston äkillisen kehoituksen, jolloin hänen ruumiinsa kuin jähmettyi kokonaan. Jess Alloi tappaa teidät siinä tapauksessa, ettei Bland onnistu, jatkoi Jennie, katsoen surullisesti duaneen. Hän ehkä ainakin koettaa, vastasi duane. Hänen oli hyvin vaikea pakottaa suunsa hymyyn, mutta onnistui kuitenkin. Ah, parasta on, että viette minut pois heti, sanoi Jennie. Telastakaa minut panematta niin paljon vaaralle alttiiksi koettamatta rakastua rouva blandiin. Varmasti, jos vain voin. Kas niin. Näen Eusren tulevan tuolla jonkun naisen seurassa. Rouva sieltä tulee. Ah, hän ei saa nähdä minua teidän seurassanne. Odottakaa hetkinen, kuiskasi Duane Jennien livahtaessa sisään. Olemme sopineet nyt siitä. Älkää unhottako. Keksin kyllä jonkun keinon, kuinka voin lähettää sanan teille. Ehkäpä Eusre voi auttaa minua. Koettakaa sillä aikaa pysyä rohkeana. Muistakaa, että pelastan teidät tavalla tai toisella. Koetamme sotataitoa ensin. Mitä ikinä nähnettekin tahi kuulettekin minusta, älkää ajatelko minusta sen pahempaa älkääkä. Jennie keskeytti hänet viittauksella ja ihmeellisellä silmien harmaalla välähdyksellä. Siunaan teitä sydänvereni jokaisella pisaralla, kuiskasi hän kiihkeästi ja vasta silloin, kun hän poistui huoneeseen, näki Duane hänen nilkuttavan, huomaten senkin, että hän oli pistänyt paljaat jalkansa meksikolaisiin sandaaleihin. Duane istuutui lavitsalle kuistissa kohdistaen tarkkaavaisuutensa lähestyvään pariin. Metsikössä kasvoi puita niin tiheässä, että hän oli varma siitä, ettei Rouva Bland ollut nähnyt hänen puhuttelevan jennietä. Kun henkipaton vaimo tuli lähemmäksi, näki Duane, että hän oli pitkä, voimakas ja väkevä nainen ja melko hyvännäköinen täydellisesti puhjenneinen ylpeinen viehätysvoimineen. Mutta Duane kiinnitti enemmän huomiota hänen kasvojensa ilmeeseen kuin hänen ulkomuotoonsa, ja kun rouva ei näyttänyt epäilevän mitään, tunsi hän huojennusta. Sitten muuttui tilanne kummallisen miellyttäväksi. Eusre tuli kuistiin esittäen Duanen kömpelösti rouva Blandille. Hän oli vielä nuori, tuskin viittäkolmatta vanhempi, mutta ei niin vaikuttava läheltä katsoen. Hänen silmänsä olivat suuret, melko ulkonevat ja väriltään ruskeat. Hänen suunsakin oli suuri täyteläisine huulineen ja valkoisine hampaineen. Duane tarttui hänen ojennettuun käteensä sanoen olevansa iloinen saadessaan tutustua häneen. Rouva Bland näytti tyytyväiseltä ja hänen naurunsa oli äänekästä ja melko sointuvaa. Herra Duane, Buck Duane, sanoi Eusre, vai mitä? kysyi hän. Bakli, korjasi Duane. Lempinimi ei ole minun valitsemani. Olen todellakin iloinen saadessani tavata teitä, Bakli Duane, sanoi hän istuutuen Duanen tarjoamalle tuolille. Mieltäni pahoittaa, että satuin olemaan poissa. Kid Fuller makaa vuoteessa tuolla Degerien luona. Kuulitte kai, että häntä ammuttiin eilen illalla. Hänellä on kuumetta tänään. Blandin poissa ollessa pitää minun hoitaa kaikkia noita haavoittuneita poikaraukkoja, ja se vie minulta paljon aikaa. Oletteko odottanut täällä yksinänne? Ettekö olen nähnyt luonani oleskelevaa tyttörähjystä? Hän katsahti duoneen tarkkaavaisesti. Duonen mielestä näytti nainen voivan väännellä kummallisesti kasvojaan, eikä hän ollut kauniskaan, ellei hymyillyt. Olen ollut täällä yksinäni, vastasi Duane. En ole nähnyt muita kuin erään sairaalta näyttävän tytön sankkoineen. Ja hän lähti juoksemaan nähdessään minut. Jennie luultavasti, sanoi Rova Bland. Olemme ottaneet hänet luoksemme, vaikka hän tuskin jaksaa työskennellä ruokansakaan edestä. Eikö Eusre ole kertonut teille hänestä? Muistelen hänen puhuneen jotakin jostakin tytöstä. Mitä hän kertoi teille minusta, kysyi rouva Bland suoraan. Kate vastasi Eusre puhuen itse puolestaan, teidän ei tarvitse olla ollenkaan huolissanne, sillä puhuin teistä paljasta hyvää. Henkipaton vaimo piti nähtävästi Eukresta, koska hänen terävä katseensa kohdistui huvitettuna häneen. Mitä taasen jennieen tulee, kerron teille joskus hänen tarinansa, jatkoi nainen. Se on hyvin tavallinen juttu täällä joen rantamilla. Eusre taasen on hellä sydäminen vanha houkkio, ja jennie on kiintynyt häneen. Koska kuulen teidän arvostelevan minua oikein, vastasi Eusre kuivasti, lähden puhuttelemaan jennietä, jos vain saan. Varmasti, menkää vain. Jennie sanoo teitä parhaimmaksi ystäväkseen, sanoi Rouva Bland ystävällisesti. Tuotte hänelle aina jotakin meksikolaista kamaa ja se johtuu kai siitä. Kun Eusre oli laahustanut sisään, kääntyi Rouva Bland duonen puoleen uteliain ja mielenkiintoisin katsein. Bland puhui minulle teistä. Mitä hän sanoi, kysyi Duane ollen säpsähtävinään. Ah, teidän ei tarvitse ollenkaan ajatella, että hän olisi soimannut teitä. Hän ei ole sellainen mies. Hän sanoi vain, Kate, tuolla leirissä on muudan nuori mies, hän ratsasti tänne piiloon. Hän ei ole rikollinen eikä halunnut liittyä joukkooni. Toivoisin hänen suostuvan. Parhain revolverilla ampuja, mitä olen nähnyt pitkiin aikoihin. Katselisin mielelläni, jos Jess ja hän kohtaisivat toisensa tuolla tiellä. Sitten hän selosti, kuinka teidän ja Bosomerin kohtaaminen päättyi. Mitä te siihen sanoitte, kysyi Duane rouvan keskeyttäessä puheensa. Minäkö? Kysyin vain, minkä näköinen olette, vastasi rouva iloisesti. Entä sitten, jatkoi Duane. Komea mies, sanoi Bland. Suurempi kuin kukaan muu laaksossa oleskeleva mies. Vain suuri, sinisilmäinen, päivettynyt poikanen. HM, myhähti Duane. Olen pahoillani, että hän pani teidät odottamaan jotakin näkemisen arvoista. En ole ollenkaan pettynyt, vastasi rouva viekkaasti. Duane, aiotteko viipyä täällä leirissä kauankin? Viivyn, kunnes rahani loppuvat ja minun on pakko lähteä jälleen liikkeelle. Mutta kuinka niin? Rouva Blandin kasvoissa tapahtui jälleen tuollainen kummallinen muutos hymyileminen, punastuminen ja katseet lyhyesti sanoen kaikki sellainen, mikä hänessä oli ollut kiemailevaa, oli muuttanut hänet viehkeäksi, niin, melkeinpä nuoreksi jakaumiksi, mutta äkkiä jokin voimakas mielenliikutus muutti hänet kokonaan. Ja Duane kuvitteli näkevänsä nyt edessään tyytymättömän, kiihkeän ja pikavihaisen naisen. Kerron sen teille, Duane, sanoi hän vakavasti ja olen todella iloinen, jos aiotte viipyä täällä jonkun aikaa. Olen surkuteltava nainen, Duane. Olen erään henkipaton vaimo, mutta minä vihaan häntä ja sitä elämää, mitä minun on pakko viettää täällä. Polveudun eräästä kunnollisesta Brownsvillen perheestä. Vasta kauan naimisiin menoni jälkeen kuulin, että Bland onkin henkipatto. Olimme erossa aina silloin tällöin ja luulin hänen silloin olevan jollakin liikematkalla. Mutta totuus tuli vihdoin ilmi. Bland ampui oman serkkuni, joka kertoi sen minulle. Terheeni hylkäsi minut ja minun oli pakko lähteä pakoon Blandin kanssa. Olin silloin 18-vuotias. Olen asunut täällä siitä asti. En ole milloinkaan sen jälkeen nähnyt rehellistä naista enkä miestä en ole ikinä kuullut mitään vanhasta kodistani, en ihmisistä enkä ystävistäni. Minut on haudattu tänne, haudattu tänne elävänä varkaiden ja murhaajien joukkoon. Voitteko moittia minua siitä, että olen iloinen saadessani puhutella nuorta miestä, niiden nuorukaisten kaltaista herrasmiestä, joiden kanssa ennen seurustelin? Tunteeni kuohahtavat melkein yli ja haluan itkeä tulen oikein sairaaksi ikävöidessäni puhetoveria. Minulla ei ole lapsia, Jumalan kiitos. Jos olisi, en jäisi tänne. Olen kyllästynyt tähän lymypaikkaan. Olen niin yksinäinen. Kaikkea tätä ei kenenkään näyttänyt tarvitsevan epäilläkään. Todellinen mielenliikutus hidastutti ja sitten katkaisi tämän nopean puhetulvan. Hän murtui puhjeten itkuun. Duonesta tuntui kummalliselta, että henkipaton vaimo ja nainen, joka on puolisonsa kaltainen ja hyvin sopiva ympäristön villiin luontoon, on sentään niin heikko, että voi itkeä. Duane uskoi ja sääli häntä. Surkuttelen teitä, sanoi hän. Älkää säälikö minua ollenkaan, sanoi rouva. Se vain pakottaa minut huomaamaan teidän ja minun välisen eron. Älkääkä kiinnittäkö siihenkään mitään huomiota, mitä nämä henkipatot sanovat minusta? He ovat niin tyhmiä, eivätkä voi ymmärtää minua. Kuulette, että Bland on tappanut miehiä, jotka ovat kosiskelleet minua. Mutta se on valhe. Blandkin hakee aina jotakin henkilöä saadakseen tappaa hänet, kuten muutkin tämän joen rantamilla asuvat henkipaton. Hän kieltää sen, mutta en usko häntä. Hän selittää revolverileikin olevan vastenmielistä miehistä, jotka ovat jotakin, syyttäen sen aloittamisesta kerskailijoita, pahoja miehiä. Miten lie, tiedän vain, että täällä ammutaan aina joku melkein joka toinen päivä. Hän vihasi Spenceä ennen kuin Spence oli nähnytkään minua. Suuttuisikohan Bland, jos tulisin vieraisille luoksenne silloin tällöin, kysyi Duane. Ei, hän haluaa, että minulla olisi ystäviä. Kysykää häneltä itseltään hänen palattuaan. Ikävintä on ollut, että pari kolme hänen miestään rakastui minuun ja rupesi puolihumalassa tappelemaan. Te ette suinkaan aio tehdä niin. En juo itseäni missään tapauksessa juovuksiin, se ainakin on varma, vastasi Duane. Hän hämmästyi nähdessään rouvan silmien laajenevan ja sitten hehkuvan tulisesti. Mutta ennen kuin hän ehti vastata, palasi EUSRE-kuistiin ja se lopetti keskustelun. Duane oli tyytyväinen saadessaan lopettaa siihen, koska hänellä enää oli hyvin vähän sanottavaa. EUSRE ja rouva Bland puhuivat ja laskivat leikkiä ja Duane kuunteli. Hän koetti muodostaa itselleen jonkinlaisen käsityksen rouvan luonteesta. Nähtävästi oli rouva kärsinyt vääryyttä, ellei jotakin pahempaakin Blandin puolelta. Hän oli katkera, sairaaloinen ja liian herkkätunteinen. Ja jos hän oli valehtelija, mikä tuntui melkein varmalta, oli hän suorasukainen sellainen ja uskoi itsekin puheitaan. Hän ei ollut ainakaan viekas. Ja se, että hän janosi kunnioitusta, tuntui duonesta kaikkein kummallisimmalta. Siinä luuli hän huomaavansa sellaisen erikoispiirteen, minkä avulla hän ehkä voi käsitellä rouvaa paremmin kuin vetoamalla hänen heikkouteensa ja turhamaisuuteensa. Näiden ajatusten askarruttaessa hänen mieltään sattui hän katsahtamaan taloon sisälle ja näki vilahdukselta jennien kalpeat kasvot ja häneen kohdistuneet suuret tuijottavat silmät syvällä eräässä pimeässä nurkassa. Tyttö oli vahtinut häntä ja kuunnellut hänen sanojaan. Duane näki hänen ilmeestään, että hän oli nyt ymmärtänyt sen, mitä hänen oli ollut niin vaikea uskoa. Odottaen sopivaa hetkeä hänkin katsahti tyttöön ja silloin näytti hänestä tytön kasvoissa tapahtuva muutos ihmeelliseltä. Myöhemmin erottuaan rouva blandista tarkoittavalla adios manana ja kävellessään kotiin päin vanhan henkipaton rinnalla hän huomasi ajattelevansakin tyttöä naisen asemesta, muistelevansa, kuinka oli nähnyt tytön kasvojen kirkastuvan toivosta ja kiitollisuudesta. Seitsemäs luku. Sinä yönä eivät duonea ahdistaneet ne aaveet, jotka muuloin kiusasivat häntä sekä valvoessa että nukkuessa. Hän heräsi tuntien itsensä reippaaksi, innokkaaksi ja kiitolliseksi Eusrea kohtaan, koska Eusre oli suunnannut hänen ajatuksensa johonkin arvokkaampaan. Aamiaista syötäessä hän oli kuitenkin tavattoman miettiväinen ajatellessaan, kuinka paljon tai kuinka vähän hänen oli ilmaistava henkipatolle. Hän tiesi Eusren katsovan häneen tutkivasti. No niin, aloitti vanhus vihdoin, kuinka aiotte menetellä lapsen kanssa. Minkä lapsen, kysyi Duane tunnustellen. Tarkoitan Jennietä. Mitä te juttelitte keskenänne? Kaikenlaista. Halusittehan, että ilahduttaisin häntä. Eusre istui kahvikuppi kädessään katsellen raulaan olevilla silmillään Duanea. Onnistuitte siinä erinomaisesti. Pelkään vain, että teitte ehkä tehtävänne liiankin hyvin. Kuinka niin? Mennessäni hänen luokseen eilen illalla luulin häntä ensin puolihulluksi. Hän oli tavattoman kiihkoissaan ja hänen silmiensä ilme järkytti minua. Hän ei halunnut kertoa minulle sanaakaan puheestanne, puristeli vain käsiäni ja osoitti kaikella tapaa sanoitta, kuinka hän halusi kiittää minua siitä, että toin teidät mukanani sinne. Buck minulle selveni heti, että te joko olitte mennyt äärimmäisyyksiin tai tuhlannut liian paljon rohkaisevia sanoja ja toivoa. Minusta tuntuu ikävältä ajatella, että olette houkutellut Jennietä toivomaan enemmän kuin milloinkaan voi toteutua. Eusre keskeytti, mutta huomattuaan jäävänsä vastausta vaille hän jatkoi. Buck olen tuntenut muutamia henkipattoja, joiden sanaan voitiin luottaa minäkin olen sellainen ja saatte luottaa minuun. Luotinhan minäkin teihin viemällä teidät mukanani sinne ja selostamalla teille yritykseni tyttöraukan auttamiseksi. Saatuaan tällaisen velvoittavan käskyn Eukreltä Duane alkoi selostaa keskusteluaan Jennien ja Rouva Blandin kanssa sana sanalta. Ja paljon ennen hänen lopettamistaan Eusre laski kuppinsa pöydälle alkaen tuijottaa häneen, ja kertomuksen lopussa menettivät hänen kasvonsa hieman punaista väriään hikikarpaloiden helmeillessä tiheässä hänen otsallaan. No ellei tämä mykistytä minua, niin ei mikään, huudahti hän vilkuttaen silmiään duonelle. Nuori mies, luulin teitä melko kiihkeäksi ja varmaksi voidaksenne tulla kuuluisaksi tämän joen rantamilla, mutta erehdyin sittenkin todellisesta luonteestanne. Vai sellaista se siis miehenä oleminen onkin? Olin luullakseni unhottanut sen. No niin, olen jo vanha ja vaikka sydämeni olisikin oikealla paikallaan, ei minua oltu luotu suuria tehtäviä varten. Tiedättekö, mitä kaikkien jennielle antamien lupauksien toteuttaminen merkitsee? En osaa aavistaakaan sitä, vastasi Duane vakavasti. Teidän pitää lumota Kate Blandin silmät, ja vaikka hän rakastuisikin teihin, mikä ei ole ollenkaan mahdotonta, ei se tule olemaan hyvinkään helppoa. Ja hän tappaa teidät sekunnissa, Buck, jos hän joskus saa sen selville. Ette suinkaan ole erehtynyt hänestä, vai mitä? En, Eusre. Hän on nainen ja pelkään häntä enemmän kuin ketään miestä. Teidän on pakko ampua Bland, Chess Allovey ja Rook ja ehkä joitakin muitakin, ennen kuin voitte paeta vuorille tytön kanssa. Miksi? Emmekö voi ajatella, että kohtelemme rouva Blandia hyvin ja sitten sopivassa tilaisuudessa livahdamme tiehemme ammuskelematta? En ymmärrä, kuinka maailmassa se voisi käydä päinsä, vastasi Eusre vakavasti. Poistuessaan muualle jättää Bland tänne kaikenlaisia vakoijia ja tiedustelijoita vahtimaan laaksoon johtavia teitä. Noilla miehillä on kaikilla luodikot. Ette voisi päästä heidän sivuitseen. Hänen kotona ollessaan ovat olosuhteet erilaiset. Mutta tietysti hän ja Chess pitävät silloinkin silmänsä auki he oleskelevat kotonaan melko paljon, paitsi silloin, kun he pelaavat montea ja pokeria Bensonin kapakassa. Sen vuoksi onkin mielestäni parasta, että valitsette sopivan hetken jonakin iltapäivänä, meette sinne huolettomana pari hevosta mukananne, kuristatte rouva blandin tahi iskette hänet tajuttomaksi, otatte jennien mukaanne ja hyökkäätte tielle päästäksenne pois laaksosta. Jos teitä onnistaa, voitte suoriutua leikistä vetäisemättä revolverianne esille. Mutta paras suunnitelma on kuitenkin luullakseni se, että käytätte hieman lyijyä ja jätätte ainakin Blandin ja Allovain kuolleina taaksenne. Otaksun tietysti, että kun he tulevat kotiin ja huomaavat teidän usein vierailevan rouva Blandin luona, he rupeavat odottamaan seurauksia. Chess ei pidä teistä. Hänen vastenmielisyytensä johtuu vain nopeudestanne revolverin käytössä, olette ehkä nopeampi kuin hän. Se on juuri kohtalokkainta noissa revolverileikeissä. Kukaan ei voi milloinkaan sanoa, kumpi kahdesta mestariampujasta on nopeampi ennen kuin he kohtaavat toisensa. Siinä on jotakin lumoavaa, minkä ehkä tulette huomaamaan jonakin päivänä. Bland tulee olemaan teille kohtelias, ellei ilmesty pätevää syytä toisenlaiseen käyttäytymiseen, enkä siinäkään tapauksessa usko, että hän itse haluaa tulla kohtaamaan teitä hän yllyttäisi Chessin ja Rukkin teitä vastaan. Bland ei ole kuitenkaan pelkuri ja jos joskus joudutte vastakkain hänen kanssaan pahalla hetkellä, pitää teidän olla nopeampi kuin ampuessanne posomeria. Hyvä on. Tahdon kohdata sen, mitä on tulossa, sanoi Duane tyynesti. Tärkeintä on, että hevoset ovat valmiina juuri oikealla hetkellä, jotta seikkailusta voitaisiin selviytyä kunnollisesti. Niin se on ainoa onnistumisen mahdollisuus. Mutta ette voi tehdä sitä yksinänne. Minun on pakko, sillä en tahdo teitä avukseni. En halua jättää teitä taakseni. Antaudun varmasti sellaisen mahdollisuuden varaan, vastasi Eusre suoraan. Voitte lyödä vetoa viime pesostanne, että aion auttaa Jennietä. Täällä leirissä on ainoastaan neljä miestä, jotka voisivat ampua minut Bland ja hänen apulaisensa ja tuo kaninin naama Benson. Ja jos te sattuisitte kellistämään Blandin ja Chessin, tulisin mainiosti toimeen noiden toisten kanssa. Olen kaikissa tapauksissa jo niin vanha ja väsynyt, ettei ole väliä, vaikka minut jo ammuttaisiinkin. Uskallan antautua sellaiseen vaaraan kuin tekin, Buck, vaikka pelkäänkin revolverileikkiä. Sanoitte oikein, että hevosten pitää olla valmiina juuri oikealla hetkellä, jotta seikkailusta voitaisiin selviytyä kunnollisesti. Siitä olemme siis selviillä. Ruvetkaamme nyt suunnittelemaan kaikkia yksityiskohtiakin. He puhuivat ja suunnittelivat tahi oikeastaan vain Eusre suunnitteli Duanen kuunnellessa ja myönnellessä. Blandin ja hänen apulaistensa paluuta odottaessa olisi hyvä, jos Duane hankkisi itselleen ystäviä toisten henkipattojen joukosta, pelaisi muutamia pelejä montea ja näyttäisi haluavansa menettää hieman rahaa. He päättivät käydä vieraisilla rouva Blandin luona joka päivä Eusre vierekseen Jennielle iloisia ja varoittavia viestejä, ja duane lumotakseen vanhemman naisen mihin hintaan hyvänsä. Päätettyään näistä valmistavista toimenpiteistä he alkoivat toteuttaa niitä. Useimpien näiden hyväluontoisten henkipattojen ystävyyden voittaminen oli melko helppoa hommaa. He olivat tottuneetkin parempisäätyisten miesten seuraan ennen tuloaan tänne eristettyyn piilopaikkaan ja vajoamistaan alemmalle tasolleen. Ja sitä paitsi oli kaikki heihin nähden helposti tullutta ja helposti mennyttä. Sen vuoksi olikin heidän elämänsä niin huoletonta ja tavallisesti niin halpa-arvoista. Mutta heidän joukossaan oli kuitenkin miehiä, jotka panivat tuon selittämättömän hirveän vihan kumpuilemaan duonen rinnassa. Hän ei voinut kärsiä eikä lähestyä heitä, koska hän ei voinut luottaa itseensä. Hän tunsi jonkin sanan, teon tahi jonkin muun voivan milloin tahansa vedota liian voimakkaasti tähän vaistoon, jota hän ei enää voinut hillitä. Kaniinimaama Benson oli muudan näistä miehistä. Hänen ja muiden hänen laistensa henkipattojen vuoksi Duane tuskin milloinkaan kykeni unhottamaan asiain todellista tilaa. Tämä eristetty laakso oli rosvojen luola, murhaajien kohtaus ja hurjien miesten veren punaama villi paikka. Ja sen vuoksi siellä aina tuntuikin painostavalta. Hauskin, joutilain ja huolettominkin hetki voi silmänräpäyksessä päättyä johonkin säälimättömään ja surulliseen tekoon. Eikä asianlaita tällaisten toivottomien luonteiden joukossa olisi voinut muuten ollakaan. Ja kauhein, mitä Duane tunsi, perustui seuraavaan, laakso oli kaunis, aurinkoinen, tuoksuva ja haaveilemiselle juuri sopiva paikka, Vuorten huiput olivat aina siniset tahikullan reunustamat, keltainen joki virtasi hitaasti ja majesteetillisesti sen läpi, linnut visertelivät pumpulipuissa, hevoset söivät ruohoa ja hyppivät, lapset leikkivät ja naiset ikävöivät rakkautta. Vapautta ja onnea henkipatot ratsastivat sinne ja sieltä pois puhuen vapaasti ja tuhlaten rahojaan he elivät mukavasti. Tiilirakennuksissaan tupakoivat, pelasivat, puhuivat, nauroivat ja kuluttivat lepäämällä työttömiä tuntejaan, mutta koko ajan oli elämä siellä jollakin tavoin väärää, ja tämä paha voi äkkiä muuttaa rauhallisimmankin hetken sen mitä hirveimmäksi vastakohdaksi. Duane tunsi pikemminkin kuin näki laakson yllä leijailevan synkän hautovan varjon. Sitten Duanen pyytämättä tahi kehoittamatta rakastui Blandin rouva kiihkeästi häneen hänen omatuntonsa ei soimannut häntä milloinkaan suhteen alussa, koska rouva oikein tarjoutui hänelle. Hänen ei tarvinnut olla hyvinkään tarkkanäköinen huomatakseen sen. Ja vain uutuus, kaiken kummallisuus ja tällä haavaa tuo kuvaamaton tyydyttävä tunne, että Duane kunnioitti häntä, pitivät rouvan aisoissa. Duane ponnistautui huvittamaan, ilahduttamaan, liikuttamaan ja lumoamaan häntä, mutta aina kunnioittaen. Se oli hänen parhain valttinsa ja oli tehnyt hänen osansa helpoksi tähän saakka. Hän luuli voivansa toteuttaa koko suunnitelmansa sitoutumatta sen lujemmin mihinkään. Hän leikki rakkauden leikkiä, leikki sitä elämän ja kuoleman kanssa. Joskus häntä vapisutti, ei sen vuoksi, että hän olisi pelännyt blandia, allovaita tahi jotakin muuta miestä, vaan niiden elämän syvyyksien vuoksi, joita hän oli saanut nähdä hänen entinen luonteensa muuttui kokonaan. Hänen ei ollut kertaakaan tämän rohkean vaikutteen vallattua hänen mielensä, tarvinnut säpsähtää vuoteensa vieressä lepäävän painin haamua. Häntä olivat pikemminkin ahdistaneet Jennien surulliset kasvot, hänen ikävöivä hymynsä ja hänen silmänsä. Duane ei voinut milloinkaan puhua hänelle sanaakaan. Kaiken vähäisen yhteyden heidän välillään toimitti Eusre, joka kuljetti lyhyitä viestejä. Mutta hän näki vilahdukselta tytön joka kerta ollessaan Blandin talossa. Jennien onnistui jollakin tavoin sivuttaa jokin ovi tahi ikkuna katsahtaakseen häneen sopivassa tilaisuudessa. Ja Duane huomasi hämmästyksekseen, että nämä hetket hurmasivat häntä paljon enemmän kuin mitkään rouva Blandin seurassa vietetyt. Hän tiesi usein Jennien istuvan juuri ikkunan vieressä, ja silloin hän innostui puhumaan kohdistaen kaikki sanansa hänelle. Siten oppi Jennie vihdoin tuntemaan hänet, vaikka hän vielä olikin melkein outo. Eusre oli käskenyt Jennien kuunnella ymmärtääkseen, ettei Duane voi muuten auttaa häntä eikä lieventää hänen mielensä yhtä mittaista painostusta. Hänen käskettiin ajatella jokaista sanaa, koska niillä voi olla kahdenlainen merkitys. Eusre sanoi tytön alkaneen riutua jännityksestä ja palaa loppuun kiihkeästä toivosta, joka oli leimahtanut liekkiin hänen rinnassaan. Duane ei kuitenkaan voinut huomata muuta erotusta kuin kalpeammat kasvot ja tummemmat, ihmeellisemmät silmät, jotka näyttivät kehoittavan häntä kiiruhtamaan, koska aika riensi niin nopeasti, että pakeneminen piakkoin voisi ehkä jo olla liian myöhästä. Sitten niiden ilmeessä oli toinenkin tarkoitus ne loistivat kummallisesta tulesta, jota Duane ei voinut lainkaan ymmärtää. Se oli vain välähdys, joka katosi silmänräpäyksessä, mutta Duane muisti sen, koska hän ei ollut nähnyt sellaista milloinkaan kenenkään toisen naisen silmissä ja kaikkina näinä päivinä odottaessaan hän tiesi Jennien kasvojen ja erittäinkin Jennien lämpimän, sivumennen häneen kohdistuvan katseen olevan syynä hänessä tapahtuvaan hiljaiseen ja asteittaiseen muutokseen. Tämän muutoksen hän otaksui olevan siinä, että hän muistellessaan tyttöä vapautui kauhistuttavista, kuvottavista näköhäiriöistään. Eräänä päivänä heitti muudan huoleton meksikolainen palavan savukkeen oksamattoon, jollaisista Bensonin kapakan katto oli kyhätty ja se sytytti tulipalon, jolta ei säästynyt juuri muuta kuin talon tiiliseinät. Seurauksena oli, ettei korjauksien kestäessä voitu pelata eikä juoda. Aika alkoi tuntua pitkältä nelisestäkymmenestä henkipatosta. Päivät kuluivat riidoitta ja Blandin laaksossa vietettiin enemmän rauhallisia hetkiä kuin milloinkaan ennen. Duanesta kuitenkin tuntuivat tunnit kaikkea muuta kuin tyhjiltä. Hän kävi yhä useammin rouva Blandin luona, käveli penikulmittain laaksosta pois johtavia teitä pitkin ja hoiteli huolellisesti kahta hevostaan. Hänen palatessaan viimeiseltä tällaiselta matkaltaan ehdotti Eusre, että he lähtisivät joen rannalle valkamaan. Lautta ei voinutkaan päästä maihin tänä aamuna, sanoi hän, vesi on vähentynyt niin, että hiekkamatalikot vaikeuttavat suuresti hevosten kuljetusta. Eräät meksikolaiset tavaravankkuritkin ovat jääneet kiinni mutaan. Saamme varmasti kuulla jonkinlaisia uutisia rahtimiehiltä, koska Blandin otaksutaan menneen Meksikoon. Melkein kaikki leirin henkipatot olivat kokoutuneet joen äyräälle maleksimaan pumpulipuiden varjoon. Kuumuus oli tukahduttava. Ei ainoakaan henkipatto tarjoutunut auttamaan rahtimiehiä, jotka koettivat kaivaa raskaasti kuormitettuja vankkureitaan esille lentohiekasta. Harvat henkipatot haluavat työskennellä itsensäkään, saati sitten noiden halveksittujen meksikolaisten hyväksi. Duane ja Eusre liittyivät laiskoittelevaan joukkoon istuutuen heidän pariinsa. Eusre sytytti mastuneen piippunsa ja vetäen hatun silmilleen nojautui mukavasti taaksepäin henkipattojen enemmistön tapaan. Mutta Duane oli valpas, tarkkaavainen ja ajatteleva. Hän ei laiminlyönyt milloinkaan mitään, uskoen, että mikä hetki hyvänsä tahi mikä sivumennen lausuttu sana tahansa voi olla hänelle hyödyksi. Ja nämä raat miehet olivat sitä paitsi aina mielenkiintoisia. Bland on karkoitettu joen toiselle puolen, sanoi Muudan. Ei ole, hän vain luovuttaa karjaa kubalaiselle laivalle, vastasi toinen. Suuret kaupat vai mitä? Melkoiset. Rub kertoi päällikön saaneen 15 000 naudan tilauksen. Vai niin, Hardin toimii yhdessä Blandin kanssa. He voivat kyllä yhteisvoimin suoriutua suuremmistakin kaupoista. Arvailempa, mitä Hardinilla oli oikeastaan täällä tekemistä. Duane ei voinut mitenkään seurata kaikkien henkipattojen keskustelua. Hän koettikin vain kiinnittää huomionsa läheisyydessä istuvien miesten puheeseen. Kid Fuller on kuulemma melkein lopussa, sanoi muudan vaaleaviiksinen pieni henkipatto. Jim kertoi sen minulle. Verenmyrkytys, vai mitä? Haava ei ollut vaarallinen, mutta sitten hän sai kuumeen, vastasi muudan toveri. Decker sanoo, että Kid kyllä voisi vielä parantua, jos häntä vain hoidettaisiin. Kate Blandilla ei nykyjään ole aikaa kenenkään haavoitetun pojan hoitamiseen. Hänellä on tarpeeksi tekemistä muutenkin. Tälle leikkipuheelle naurettiin, mutta sitten seurasi painostava vaitiolo. Muutamat henkipatot katsoivat hyvän suovasti Duaneen he eivät olleet hänelle lainkaan vihaisia. He olivat nähtävästi huomanneet rouva Blandin hurmaantumisen. Pete, muistelen sinun puhuneen samasta asiasta ennenkin. Kyllä, sillä se ei ole mitään uutta. Tälle huomautukselle naurettiin vielä sydämellisemmin ja duoneen kohdistuvat katseet olivat merkityksellisemmät kuin äsken. Hän ei halunnut olla välittämättä niistä enää kauempaa. Pojat, ilvehtikää minulle niin paljon kuin haluatte, mutta älkää enää mainitko naisen nimeä. Käteni on nykyjään hyvin hermostunut ja se syyhyy. Hän hymyili sanoessaan tämän venytellen, mutta hänen hyvän tuulisuutensa ei heikontanut sen merkitystä mitenkään. Sitten hänen viime huomautuksensa oli tärkeä miehille, jotka taipumuksesta ja välttämättömyyden pakosta harjoittelivat revolverinsa esille vetäisemistä, kunnes heidän sormensa tulivat känsäisiksi ja helliksi ja kunnes se syövytti heidän hermostuneen olentonsa syvyyksiin sellaisen tottumuksen, joka pani käden viattomimmankin liikkeen päättymään lonkalle tahi lonkan läheisyyteen. Revolverisankarin kädessä on jotakin hyvin kummallista. Siinä ei milloinkaan näytä olevan sormikasta, se ei ikinä loukkaudu, ei ole milloinkaan poissa omistajansa näkyvistä, eikä sen asento ole milloinkaan luonnoton. Joukossa oli harmaantuneita henkipattoja, joiden useimpien revolverin perässä oli paljon koloja. He tovereineen kuuntelivat duonen huomautusta vaieten ja ilmaisten siten sen maineen jo vakiintuneen, jonka hän oli saavuttanut. Duane ei voinut muistaa mitään toista tilaisuutta, jolloin hän olisi puhutellut näitä miehiä näin tuttavallisesti, eikä hän varmasti milloinkaan ollut vihjaissutkaan mahdollisuuksiinsa. Hän huomasi heti, ettei hän olisi voinut menetellä viisaammin. Nyt on hirveän kuuma, vai mitä? Huomautti Bill Black hetkisen kuluttua. Bill ei voinut olla hiljaa pitkää aikaa. Hän oli tyypillinen teksasilainen roisto eikä hän ollut milloinkaan ollut kauan muuta. Hän oli tullut kumaraksi ja vääräsääriseksi paljosta ratsastuksesta, mutta oli silti vielä jäntevä pieni mies voimakkainen lihaksineen, nelikulmaisine päineen, kovine kasvoineen, jotka olivat osaksi mustat pitkästä paransängestä ja osaksi punaiset auringonpaisteesta ja kirkkaine, vilkuilevine, julmine silmineen. Hänen paidankauluksensa oli auki paljastaen karvaisen rinnan. Onko tässä joukossa ketään niin rohkeaa miestä, että uskaltaa tulla kanssani uimaan? kysyi hän. Hyvä Jumala Bill, et suinkaan aio peseytyä, huudahti muudan toveri. Tämä aiheutti sellaisen naurunpuuskan, että Blackkin yhtyi siihen. Mutta ei kukaan näyttänyt haluavan lähteä uimaan hänen kanssaan. En ole ikinä nähnyt laiskempia miehiä, jatkoi Bill tyytymättömänä. Ei mitään tekemistä. Koska ei kukaan halua lähteä uimaan, niin ehkä joku kuitenkin haluaa pelata. Hän kaivoi taskustaan likaisen korttipakan näytellen sitä liikkumattomalle joukolle. Bill, olet liian ovella pelaaja, sanoi eräs hontelo henkipatto. Jasper sanoi tuon hyvin miellyttävästi ja olet niin miellyttävän näköinenkin, että minun käy oikein sydämelle vastasi Black muuttaen äkkiä ääntään. Tässä tuo leimahtava intohimo näytti jälleen kärkeään. Jasperin vastauksesta riippui nyt, leppyisikö henkipatto vai ei. Kummallakin oli samanlaiset mahdollisuudet. Älähän nyt loukkaudu, Bill, sanoi Jasper tyynesti liikahtamatta. Bill murahti jotakin unhottaen Jasperin. Mutta hän näytti levottomalta ja tyytymättömältä. Duane tiesi hänet piintyneeksi pelaajaksi. Ja kun Bensonin kapakka nyt oli käyttökelvottomassa kunnossa, oli Black kuin kala kuivalla maalla. Jos nyt kaikki pelkäätte kortteja, niin mistä haluatte lyödä vetoa, kysyi hän tyytymättömänä. Bill, suostun pelaamaan kanssasi purutupakkapalasesta, vastasi eräs. Black suostui innostuneena. Häntä vastaan pelaaminen ei ollut mitään leikkiä. Hän kiintyi vain peliin välittämättä panoksista. Nytkin hän ryhtyi pelaamaan tupakasta miettiväisen näköisenä, otsa rypyssä. Hän voitti. Toisetkin toverit koettivat onneaan, mutta hävisivät. Vihdoin, kun Bill oli anastanut heidän koko tupakkavarastonsa ja siten lamauttanut heidän intonsa tähän peliin, tarjoutui hän lyömään vetoa vaikka mistä. Katsokaa tuota turtturikyyhkystä tuolla, sanoi hän viitaten. Lyön vetoa, että se pelästyy tahi ei pelästy yhtä kiveä. Viisi pesoa, että se pyrähtää tahi ei pyrähdä lentoon, kun joku nakkaa kiven. Kuka uskaltaa ryhtyä leikkiin? Tämä oli jo nähtävästi enemmän kuin useimpien henkipattojen peliinto voi sietää. Suostukaa vain. Helposti ansaittuja rahoja, sanoi muudan. Kuka heittää kiven, kysyi toinen. Kuka tahansa, vastasi Bill. Lyön vetoa kanssasi siitä, että voin peloittaa sen lentoon yhdellä kivellä, sanoi ensimmäinen henkipatto. Me muutkin suostumme, jos vain Jim saa heittää kiven, huusivat toiset. Rahat laskettiin ja kivi heitettiin. Kyyhkynen pyrähti lentoon kaikkien muiden henkipattojen, paitsi Billin, suureksi riemuksi. Lyön vetoa teitä kaikkia vastaan siitä, että se palaa takaisin tuohon puuhun viiden minuutin kuluessa, sanoi hän kylmäverisesti. Nyt eivät henkipatot vitkastelleet liikkeissään, kun he vastasivat pillin ruohikkoon heitettyihin rahoihin. Jollakin oli kello ja kaikki istuutuivat kohdistaen tarkkaavaisuutensa ajanmittariin ja puuhun. Kolme minuuttia kului leikillisten huomautusten suuntautuessa erääseen houkkioon ja hänen rahoihinsa. Kun neljä ja kolme neljäsosaa minuuttia oli kulunut laskeutui muudan kyyhkynen pumpulipuuhun. Sitten seurasi painostava hiljaisuus, kun Bill kokosi tyynesti taskuunsa 50 dollaria. Mutta ellei se olekaan sama kyyhkynen, huudahti muudan henkipatto kiihkeästi. Tämä on mielestäni pienempi, tomuisempi ja vaaleampikin. Bill katsoi ylpeästi puhujaan sinun pitää hakea edellinen käsiisi todistaaksesi sen. Ymmärrätkö, toveri lyö nyt vetoa vaikka kenen kanssa näistä voittamistani 50 dollarista, että voin peloittaa kyyhkysen lentoon yhdellä kivellä. Mutta ei ketään halukasta ilmestynyt. No siinä tapauksessa uskallan lyödä vetoa kenen kanssa tahansa millaisesta summasta hyvänsä, ettei hän voi peloittaa kyyhkystä lentoon yhdellä kivellä sitä vastaan ei kellään ollut mitään. Henkipatot panivat rahansa yhteen välittämättä ollenkaan Billin halveksivista huomautuksista heidän yhteispeliään vastaan. Kivi heitettiin, mutta kyyhkynen ei pyrähtänytkään lentoon. Sen jälkeen Bill ei voinut houkutella eikä ivailla tovereitaan minkäänlaisiin vetoihin tuosta linnusta. Hän koetteli heitä lukemattomilla tarjouksilla, mutta turhaan. Sitten hän ei näyttänyt enää keksivänkään mitään tavatonta ja houkuttelevaa vetoa. Hetkisen kuluttua lähestyi joen rantaa muudan pieni ryysyinen meksikolaispoika, joka oli hyvin nälkiintyneen ja heikon näköinen. Bill huusi hänet luokseen antaen hänelle kourallisen hopearahoja. Poika poistui sanattomana ja hämmästyneenä puristaen rahat kouraansa. Lyön vetoa, että hän pudottaa muutamia ennen pääsemistään tielle, sanoi Bill. Lyön vetoa, että hän juoksee. Kiiruhtakaa nyt, te kerskailevat pelurit. Mutta Bill ei onnistunut kiihoittamaan ketään toveriaan ja muuttui sen vuoksi äreäksi ja vaitelijaksi. Hänen hyvän tuulisuutensa haihtui kummallisesti siitä huolimatta, että hän oli voittanut melkoisesti. Duane katsellessaan tätä murahtelevaa henkipattoa ihmetteli häntä arvaillen, mitä hänen mielessään oikeastaan mahtoikaan liikkua. Nämä miehet olivat oikullisempia kuin lapset, epävarmoja kuin vesi ja vaarallisia kuin dynamiitti. Bill lyön kanssasi vetoa kymmenestä dollarista, ettet et arvaa, mitä tuon miehen kantamassa sangossa on, sanoi Jim henkipatto. Black nosti päätään kuin haukka, joka valmistautuu syöksymään uhrinsa niskaan. Duane käänsi katseensa Blackista tielle, missä eräs raajarikkoinen mies kantoi sankoa jokeen päin. Mies oli muudan puolihullu intiaani, joka asui eräässä vajassa ja teki satunnaisia töitä meksikolaisille. Duane oli kohdannut hänet usein. Jim, suostun tarjoukseesi, vastasi Black. Jokin, ehkä hänen äänensä käheys, pakotti duanen kääntymään. Hän huomasi henkipaton silmien välähtävän. Kuulehan, Bill, matka on liian pitkä, sanoi Jasper, kun Black nojasi kyynärpäänsä polveensa ja tähtäsi pitkällä raskaalla koltillaan. Mies oli noin 50 askeleen päässä, siis niin kaukana, ettei taitavinkaan ampuja olisi voinut osua Sangon tapaiseen pieneen liikkuvaan esineeseen. Duane, joka oli ihmeellisen taitava tähtäimien asettaja, tiesi varmasti Blackin tähtäävän liian korkealle. Mutta katsahdettuaan toisen kerran noihin koviin kasvoihin hän alkoi epäillä, ettei henkipatto tähdänyt sankoon ollenkaan. Hän ponnahti pystyyn lyöden suunnatun aseen pois henkipaton kädestä. Toinen henkipatto otti sen maasta. Black perääntyi hämmästyneenä. Menetettyään aseensa hän ei enää näyttänyt samalta mieheltäkään tahi sitten hän pelkäsi duonen merkityksellistä ja uhkaavaa asentoa. Hän poistui äkkiä tahtomatta revolveriaankaan takaisin. Kahdeksas luku. Millaisen vastakohdan saman päivän ilta duonen mielestä esittikään hänen mielentilalleen? Auringonlasku kirkasti kultaisella loistollaan kaukaiset Meksikon vuoret, ilta hämärtyi hitaasti, heikko tuuli puhalsi joelta viileästi ja suloisesti, kyyhkysen myöhäinen kuherrus ja lehmänkelon kilkatus olivat ainoat äänet ja tyyni ja rikkomaton rauhallisuus oli levinnyt laakson yli. Duonen rinnassa sitä vastoin riehui taistelu. Tämä kolmas toivottomien miesten kohtaaminen oli järkyttänyt hänen mielensä tasapainon. Vaikka se ei ollutkaan kehittynyt kohtalokkaaksi, oli se kuitenkin ollut hyvin uhkaava. Hänen luonteensa parempi puoli tuntui kehoittavan häntä kuolemaan mieluummin kuin taistelemaan tahivastustamaan näitä tietämättömiä, onnettomia ja hurjia miehiä. Mutta hänen paatuneisuutensa oli niin voimakas, että se tukahdutti järjen ja oman tunnon äänet. Hän ei voinut vastustaa sitä. Hän tunsi jonkin kuolevan itsessään ja kärsi. Toivo näytti pakenevan yhä kauemmaksi. Toivottomuus oli saanut hänet valtoihinsa kiihoittain häntä uhkarohkeihin tekoihin, kun hän muisteli Jennietä. Hän oli unhottanut tytön ja sen, että oli luvannut pelastaa Jennien. Hän oli unhottanut aikomuksensa, että hän sammuttaa niin monta elämää kuin niitä ehkä tunkeutuu Jennien ja vapauden väliin. Ja paljas sen muisteleminen riitti hänen sairaaloisen itsetutkistelunsa lopettamiseen. Tyttö vaikutti erotuksen, kuinka kummalliselta duonesta tuntuikaan todetessaan sen. Hän tunsi olevansa kiitollinen tytölle. Hänestä oli pakosta tullut henkipatto, mutta tyttö oli ryöstetty vanhemmiltaan ja viety vankeuteen. He olivat kohdanneet toisensa täällä, joen muodostamassa linnoituksessa, hän vuodattaakseen toivoa tytön toivottomaan elämään ja tyttö tullakseen ehkä keinoksi, joka estäisi duonen vaipumasta hänen vangitsijoittensa tasolle. Hän alkoi tuntea voimakasta ja sykähdyttävää halua saada tavata tyttöä ja puhutella häntä. Nämä ajatukset olivat askarruttaneet hänen mieltään hänen kävellessään rouva Blandin taloon. Hän oli käskenyt Eusren mennä edeltä, koska hän tarvitsi enemmän aikaa voidakseen tyyntyä. Ilta oli pimennyt melkein kokonaan, kun hän vihdoin pääsi määräpaikkaansa. Kaikki huoneet olivat pimeät ja rouva Bland odotti häntä kuistissa. Hän syleili Duanea ja tämä äkillinen, kiihkeä, outo kosketus järkytti Duanea niin, että hän melkein unhotti vakavan leikin, johon hän oli antautunut. Rouva ei kuitenkaan kiihkeydessään huomannut hänen säpsähdystään. Hänen syleilystään ja sen mukana virtaavista hellistä epäjohdonmukaisista sanoista päättäen Eusre oli kertonut hänelle duonen käyttäytymisestä blakkia kohtaan. Hän olisi voinut tappaa teidät, kuiskasi hän jo selvemmin, ja ellei Duane milloinkaan ollut kuullut rakkautta äänessä, kuuli hän ainakin nyt. Se lepytti hänet. Katehan oli kaikissa tapauksissa heikko ja kohtalon kouriin luonteensa pakotuksesta joutunut nainen, onneton elämänkokemuksissaan ja tuomittu vaikeaan elämään ja suruihin. Duane vastasi hänen lähenemisyrityksensä niin paljon, että hän vastasi Katen syleilyyn ja suuteli häntä. Katen osoittama mielenliikutus olisi muuttanut jokaisen naisen suloiseksi, ja hän hän oli muutenkin melko lumoava. Hänen suutelemisensa oli helppoa, jopa miellyttävääkin, mutta Duane päätti kuitenkin, ettei hän mene tätä petosta pitemmälle, johon hänen nyt oli ollut pakko alistua, vaikka kate antautumisessaan vaatikin ehkä enempää. Buk, rakastatteko minua, kuiskasi hän. Tietysti vastasi Duane kiihkeästi haluten päästä asiasta niin pian kuin suinkin. Ja puhuessaan hän huomasi vilahdukselta Jennien kalpeat kasvot ikkunassa. Hän tunsi häpeävänsä, olen iloinen, ettei Jennie voinut nähdä sitä. Muistikohan tyttö lupaustaan, ettei hän käsitä väärin ainoatakaan duonen tekoa. Mitä hän tyttö ajattelikaan hänestä nähdessään hänet pimeässä syleilevän tätä ylpeää naista? Mutta Jennien hämärästi näkyvät kalpeat kasvot ja hänen suuret tummat silmänsä hurmasivat kuitenkin Duanea jollakin tavoin innoittain häntä tähän nykyiseen vaikeaan tehtävään. Kuunnelkaa nyt, rakkaani, hän sanoi naiselle tarkoittain sanansa tytölle. Aion viedä teidät pois tästä henkipattojen piilopaikasta, vaikka minun aikeeni toteuttamiseksi pitäisikin tappaa Bland, Allovei, Rook ja jokainen muukin, joka vain asettuu tielleni. Teidät on tuotu väkisin tänne. Olette hyvä, tiedän sen. Onni odottaa teitä vielä jossakin, koti sellaisten hyvien ihmisten luona, jotka rakastavat teitä. Odottakaa vain. Hänen äänensä heikkeni mielenliikutuksesta. Kate Bland sulki silmänsä nojaten päänsä hänen rintaansa vasten. Duane tunsi hänen sydämensä sykinnän sydäntään vasten, jolloin oma tunto soimasi häntä kovasti. Mitä, jos Kate todella rakastikin häntä niin kiihkeästi? Mutta hänen luonteensa muisteleminen ja ymmärtäminen paadutti duonen jälleen, ja hän sääli Katea vain niin paljon kuin hänen sukupuolensa ansaitsi, ei enempää. Buk, kuinka hyvä olettekaan, kuiskasi hän, mutta se on jo ihan myöhästä. Olen mennyttä kalua, sillä en voi erota Blandista. Pyydän vain, että rakastaisitte minua vähän ja hillitsisitte ampumisintoanne. Kuu oli kohonnut erään synkännäköisen vuoren itäisen harjanteen yläpuolelle valaen laaksoon pehmeää valoaan. Pumpulipuiden varjot liehuivat hopean väristä taustaa vasten. Äkkiä kauempaa kuuluva kavioiden nopea kapse pani duonen kohottamaan päätään ja kuuntelemaan. Hevosia oli tulossa tietä pitkin laakson päästä päin. Tähän vuorokauden aikaan ei laaksoon tavallisesti saapunut ratsastajia. Hetkisen kuluttua mustat liikkuvat esineet menivät kuun iseman kapean kujanteen poikkisen tuonimmaisessa päässä. Duane erotti kaksi hevosta. Bland sieltä tulee, kuiskasi nainen tarttuen duoneen vapisevin käsin. Teidän pitää lähteä pakoon. Mutta ei, koska hän silloin huomaisi teidät, ja se olisi vieläkin pahempaa. Bland sieltä tulee, sillä tunnen hänen hevosensa askeleet. Mutta sanoittehan, ettei hän vihastu vierailuistani, vastusti Duane. Eusrehan on täällä kanssani. Mitään vaaraa ei ole. Ehkä ei vastasi rouva koettaen selvästi hillitä mieltään. Hän pelkäsi nähtävästi hirveästi blandia. Jos vain kykenisin ajattelemaan. Sitten hän veti Duanen ovelle työntäen hänet sisään. Eusre, tulkaa tänne luokseni. Duane, te saatte olla siellä tytön tykönä. Kerron Blandille teidän rakastuneen tyttöön. Jennie, jos vain kavallat meidät, väännän niskasi nurin. Tämä nopea toiminta ja kiihkeä kuiskaus ilmaisivat Duanelle, että rouva Bland oli jälleen oma itsensä. Duane meni aivan Jennien viereen ikkunan luo. Ei kumpikaan puhunut, mutta Jennie oli ojentanut kätensä Duanelle. Ne olivat pienet vapisevat kätöset, kylmät kuin jää. Duane puristi ne kovasti omiinsa koettaen siten ilmaista tunteensa, että hän tahtoi suojella häntä. Tyttö nojautui häneen heidän katsoessaan ikkunasta pihalle. Duane tunsi olevansa tyyni ja varma itsestään. Hänen voimakkain tunteensa, paitsi pelästyneeseen tyttöön kohdistuva, oli uteliaisuutta, kuinka rouva Bland kykenisi suoriutumaan tilanteesta. Hän näki ratsastajien laskeutuvat satulasta kujanteella ja tulevan väsyneesti lähemmäksi. Muudan poika talutti hevoset pois. "Eusre, tuo vanha kettu", puhui äänekkäästi ja kummallisen vaivattomasti, kun otetaan huomioon hänen luontainen arkuutensa. "Se tapahtui 60-luvulla sota-aikana", sanoi hän. "Karjanvarkaudet eivät olleet silloin mitään verrattuina näihin nykyisiin ryöstöihin." ja nämä ajat ovat sitä paitsi raaemmat kuin silloiset. Tämä revolvereilla ammuskeleminen on muuttunut oikein kulkutaudiksi. Miehet ovat nyt yhtä kiihkeitä vetäisemään revolverinsa esille kuin he ennen olivat innostuneita pokerin pelaajia. Ainoa oikea pelaaja, paitsi meksikolaisia, joka meillä milloinkaan on ollut täällä, oli Bill, mutta hän pelaa nyt luulakseni jossakin kuumemmassa paikassa. Lähestyvät henkipatot pysähtyivät noin viiden metrin päähän kuistista kuullessaan ääniä. Sitten rouva Bland huudahti olen muka hämmästyvinään ja kiiruhti miehiä vastaan. Hän tervehti miestään lämpimästi toivottaen toisenkin miehen tervetulleeksi. Duane ei voinut nähdä niin selvästi pimeässä, että hän olisi tuntenut Blandin toverin, mutta hän luuli miestä allova yksi. Olemme väsyneitä kuin koirat ja nälkäisiä, sanoi Bland raskaasti. Kuka on luonasi? Eusre on tuolla kuistissa. Duane on sisällä ikkunan luona jennien kanssa, vastasi rouva Bland. Duaneko huudahti Bland? Sitten hän kuiskasi hiljaa jotakin, mitä duane ei voinut kuulla. Pyysin häntä tulemaan, sanoi hänen vaimonsa. Hän puhui vaivattomasti ja luonnollisesti muuttamatta ääntään. Jennie on sairastellut. Hän tulee hennommaksi ja kalpeammaksi päivä päivältä. Duane tuli tänne eräänä päivänä Eusren kanssa, näki Jennien ja hullaantui hänen kauniisiin kasvoihinsa samoin kuin te muutkin miehet. Sallin hänen sen vuoksi tulla tänne. Bland kirosi hiljaa ja synkästi partaansa. Toinen mies teki jonkin kiihkeän liikkeen, mutta pidättävä käsi tyynytti hänet nähtävästi. Kate sallit siis Duanen kosiskella Jennietä, kysyi Bland epäillen. Kyllä, vastasi hänen vaimonsa itsepäisesti. Miksi en olisi sallinut sitä? Jenniekin rakastaa häntä. Jos Duane vie hänet pois ja menee naimisiin hänen kanssaan, saattaa hänestä vielä tulla kunniallinen nainen. Bland vaikeni hetkiseksi, mutta sitten hän purskahti kovaan ja käheään nauruun. Chess, kuulitko hänen sanansa? Sano nyt minulle, Jumalan nimessä, mitä ajattelet vaimostani. Hän valehtelee tahi on tullut hulluksi, vastasi Allovei, ja hänen äänessään oli hyvin vastenmielinen sointu. Mutta rouva Bland käski äkkiä vihaisesti miehensä apulaista tukkimaan suunsa. Bland nauroi kuollakseen. Sitten hän meni edellä kuistiin kilisevin kannuksin kantamiensa aseiden kolistessa ja istuutui lavitsalle. Kuinka voitte, päällikkö, kysyi Eusre. Hei, vanhus! Voin mainiosti, vaikka olenkin aivan lopussa. Allovei käveli hitaasti kuistin luo nojautuen kaiteeseen. Hän vastasi Eusren tervehdykseen nyökäyttämällä päätään. Sitten hän seisoi paikallaan synkkänä ja vaieten. Rouva Blandin täyteläinen ääni kuin lievensi tilannetta hänen kysellessään kiihkeästi. Bland vasta ili hänelle lyhyesti ilmoittain matkansa onnistuneen mainiosti. Duane otaksui, että hänen oli jo aika näyttäytyä. Hänellä oli sellainen tunne, että Bland ja Allovei sallivat hänen poistua tällä kertaa. He olivat selvästi joutuneet pulaan ja Allovei näytti äreältä ja miettiväiseltä. Jennie kuiskasi Duane, kuinka viekkaasti rouva Bland menettelikään. Älkäämme oikaisko petosta. Valmistautukaa nyt lähtemään milloin tahansa. Tyttö painautui kiihkeästi häneen henkäisten hänen korvaansa vain heikosti kuuluvan, kiiruhtakaa. Hyvää yötä, Jennie, sanoi Duane ääneen. Toivoakseni voitte paremmin huomenna. Sitten hän meni kuistiin kuutamuun ja sanoi jotakin. Bland vastasi hänen tervehdykseensä ja vaikka hän ei näyttänytkään ystävälliseltä, ei hän ollut vihainenkaan. Kohtasin Jasperin ratsastaessani leiriin, sanoi Bland hetkisen kuluttua. Hän kertoi minulle teidän raivostuttaneen Bill Blackin ja otaksui, ettei taistelua voida välttää. Miksi menettelitte niin? Duane selitti tapahtuman. Olen pahoillani, että satuin olemaan siellä, jatkoi hän, sillä mitäpä se minuun kuului. Se olisi ollut raaka teko, mumisi bland. Teitte oikein. Mutta siitä huolimatta toivon, ette te riitelisi miesteni kanssa, duane. Jos kuuluisitte joukkoomme, olisi toisin, sillä en voi estää miehiäni taistelemasta keskenään mutta en ole ollenkaan suostuvainen siihen, että joku asiaan kuulmaton oleskelee leirissäni ja ampuu rosvojani. Minun pitää luullakseni lähteäkin täältä piakkoin jonnekin, sanoi Duane. Miksi ette liity joukkooni? Olette jo aloittanut huonosti, Duane, ja jos tunnen oikein nämä rajaseudut, ei teistä milloinkaan tule kunniallista kansalaista enää. Olette synnynnäinen tappaja. Tunnen jokaisen pahan miehen näillä seuduilla. Useampi kuin yksi on kertonut minulle jonkin räjähtäneen heidän aivoissaan, ja kun he olivat tulleet taas järkiinsä, oli heidän jaloissaan maanut toinen kuollut mies. Minun laitani ei ole niin. Olen kyllä ammuskelut hieman, minäkin, mutta en ole milloinkaan halunnut ampua toista miestä vapautuakseni edellisestä. Tappamani miehet eivät istu rinnallani öisin. Revolverisankarin kiusa on taas sellainen. Hän on hullu. Hänen on pakko tappaa uusi mies, hänet yllytetään siihen, että hän voisi unhoittaa edellisen. Mutta minä en ole mikään revolverisankari, vastusti Duane. Olosuhteet olivat vain sellaiset, että... Epäilemättä keskeytti Bland nauraen. Olosuhteet tekivät minustakin rosvon. Ette tunne itseänne. Olette vielä nuori, teillä on kiihkeä luonne ja isänne oli muuden vaarallisimmista miehistä, mitä Teksasissa milloinkaan on elänyt. En voi ajatella tulevaisuuttanne toisenlaiseksi. Sen sijaan, että rupeatte elämään sitä yksinänne, yksinäisenä sutena, kuten teksasilaiset sanovat, pitäisi teidän liittyä muiden henkipattojen ystäväksi. Eläisitte pitemmän aikaa. Eusre vääntelehti istuimellaan. Päällikkö, olen koettanut jutella pojalle aivan samaa kuin tekin. Sen vuoksi veinkin hänet mukanani kotiini. Jos hän rupeaa toveriksemme, loppuvat vaikeudet siihen. Ja hän komistaisi vain joukkoamme. Olen nähnyt hurjan Bilhitkokin vetäisevän esille revolverinsa ja Billy Kidin ja Hardinin ja Chessin, jotka ovat rajaseudun nopeimpia miehiä. Ja pyytäen anteeksi läsnäolevilta uskalan väittää, että Duane voittaa heidät kaikki. Hänen vetäisyssään on eroa. Ette voi huomatakaan, kuinka hän sen tekee. Eusren ihaileva ylistys aiheutti vaikuttavan lyhyen vaitiolon. Allovei liikahteli levottomasti kannusten heikosti kilistessä eikä kohottanut päätään. Bland näytti miettiväiseltä. Se onkin melkein ainoa ominaisuus, joka tekee minut vaalikelpoiseksi joukkoonne, sanoi Duane kevyesti. Ja se riittääkin mainiosti, vastasi Bland lyhyesti. Haluatteko miettiä asiaa? Kyllä, hyvää yötä. Hän poistui sieltä Eusren kanssa. Kun he olivat päässeet kujanteen päähän ehtimättä vaihtaa sanaakaan, kutsui Bland Eusren takaisin. Duane käveli hitaasti kuun valaisemaa tietä pitkin majan luo istuutuen pumpulipuiden juurelle odottamaan Eusrea. Ilta oli äänetön ja rauhallinen, ja vain hyönteisten hiljainen surina todisti luonnon sykähdellen elävän. Korkealla vaeltavan kuun kauneus, varjoisat sysimustat rotkot vuorten rinteillä ja täydellisesti pimenneen yön surullinen tyyneys vapisuttivat Duanea hänen ajatellessaan, kuinka kaukana hän nyt olikaan näiden seikkojen aiheuttamasta ilosta. Hän ei voisi enää milloinkaan olla luonnollinen elämänsä kuluessa. Hänen mielensä oli synkistynyt. Tämän jälkeen hänen silmänsä ja korvansa saisivat merkitä muistiin luonnon vaikutelmia, voimaita riemuita niiden aiheuttamasta ilosta. Mutta siitä huolimatta, kun hän istui siinä aavistaen olevansa pakotettu vielä kovempiin ja synkempiin töihin tulevaisuudessa, oli hänen mielessään kuitenkin jäljellä kummallisen suloisiakin ajatuksia, Jennien muistelemisesta johtuneita. Hän oli vielä tuntevinaan tytön pienen kylmän käden puristuksen. Hän ei muistellut Jennietä kuin naista eikä ruvennut erittelemään tunteitaan, ajatteli ja haaveili vain epämääräisesti, ja näihin mietteihin sekoittuivat alituisesti ja ankarasti suunnitelmat tytön pelastamiseksi. Kuullessaan laahustavia askelia hän nousi. Eusren tumma vartalo lähestyi juuri pumpulipuiden juuritse kuun valaiseman ruohikon poikki. Ja heti, kun henkipatto saapui duonen luo, näki duone hänen olevan hyvin kiihkoissaan. Mutta se vaikutti tuskin duaneen, joka tuntui tulevan yhä kärsivällisemmäksi, tyynemmäksi ja voimakkaammaksi. Bland ei päästänytkään teitä sieltä niin helposti, sanoi hän. Odottakaa, kunnes saan hieman huokaista, vastasi Eusre. Hän istui hetkisen vaiti löyhytellen itseään hatullaan, vaikka yö olikin viileä, ja sitten hän poistui tupaan palaten sieltä palava piippu hampaissaan. Kaunis ilta, sanoi hän ja hänen äänensä sävy ilmaisi Duanelle, että hän oli kummallisella tuulella. Kaunis yö rakkausseikkailulle, koira vieköön. Huomasin sen, vastasi Duane kuivasti. Minut saa vaikka hirttää, ellen seisonut katsellen, kuinka Bland pudisti vaimoaan, kunnes katen kieli tuli ulos suusta ja hänen kasvonsa mastuivat. Ei suinkaan, huudahti Duane. Toivon saavani kuolla, ellei se ole totta. Buck, kuunnelkaahan tätä tarinaa. Tullessani takaisin kuistiin huomasin Blandin olevan heräämä isillään. Hän oli ollut liian väsynyt voidakseen käsittää kaikkea. Allovei ja Kate olivat menneet sisään sytyttämään lamppuja. Kuulin Katen juttelevan kovasti, mutta allovei ei äännähtänytkään. Hän ei ole muuloinkaan puhelias, mutta ollessaan tuolla tuulella hän on kirotun vaarallinenkin. Bland teki minulle muutamia suoria kysymyksiä. Olin valmistautunut niihin ja vannoin, että kuu on viheriä juusto. Hän oli tyytyväinen. Bland on aina luottanut minuun ja pitänytkin minusta luullakseni. Minusta tuntui sentään ilkeältä valehdella siten. Mutta hän on kova mies ja hänellä on pahoja tarkoituksia jennietä kohtaan, ja olen sen vuoksi valmis pettämään hänet minä päivänä tahansa. Sitten menimme sisälle. Jennie oli pujahtanut pieneen huoneeseensa, mutta Bland kutsui hänet sieltä pois. Jennie sanoi jo riisuutuneensa, mutta Bland käski hänen pukea ylleen jälleen. Sitten Buck, hänen seuraava tekonsa, oli melko hämmästyttävä. Hän tähtäsi nimittäin harkitusti Katea revolverillaan. Niin hän suuntasi suuren sinertävän koltinsa suoraan häntä kohti ja sanoi. Mieleni tekee ampua kaulosi mäsäksi. Anna tulla vain, sanoi Kate niin tyynesti kuin suinkin. Valehtelit minulle karjaisi Bland. Kate nauroi hänelle päin naamaa. Bland läjähdytti revolverin takaisin huotraan tarttuen kateen. Kate taisteli kyllä vastaan, mutta ei kyennyt pitämään puoliaan. Bland tarttui hänen kurkkuunsa ja kuristi häntä, kunnes ruulin katen tukehtuvan. Allovei hillitsi hänet. Kate vaipui rentonaan vuoteelle huohottaen hetkisen. Kun hän tointui, rupesi Bland sättimään häntä hirveästi pakottaakseen hänet alistumaan. Bland oli luullakseni mustasukkainen. Hän epäili katen rakastuneen teihin ja pettävän häntä. On luullakseni hyvin kiusallista miehelle, että hän arvaa melkein oikein, mutta ei tiedä varmaan. Mutta hän hellitti kuitenkin hetkisen kuluttua, ruveten kiroilemaan ja raivoamaan hänelle. Muudan hänen purkauksistaan oli hattunne koristeen arvoinen, miehen tappaminen ei ole mitään, eikä kenenkään tarvitse juuri yllyttää minua siihen, mutta haluan tietää totuuden, kuuletko sen, rutka. Sitten hän meni kamariin laahaten Jennie raukan sieltä tupaan. Jennie oli jo ehtinyt pukeutua. Bland oli niin hurjistunut, että hän loukkasi Jennien kipeää jalkaa. Muistatte kai Jennien saaneen tuon vamman taistellessaan erästä paholaista vastaan pimeässä. Ja nähdessäni Blandin pudistavan häntä ja tekevän hänelle pahaa tunsin jonkin kummallisen, kuuman tunteen kaivelevan sisuksiani ja ensi kerran elämässäni toivoin olevani revolverisankari. Mutta Jennie sai minut hämmästymään. Hän oli lakanaakin valkoisempi ja hänen silmänsä olivat suuret ja tuijottavat, mutta hän oli rohkea. Näin hänet nyt ensi kerran sellaisena. Jennie, sanoi Bland, vaimoni kertoi duonen tulleen tänne tapaamaan sinua. Luulen hänen valehtelevan. Uskon hänen rohkaiseen duonea ja haluan tietää sen. Jos hän on käyttäytynyt niin ja sinä kerrot sen minulle, päästän sinut vapaaksi. Lähetän sinut huntsvilleen, missä voit päästä yhteyteen ystäviesi kanssa. Annan sinulle rahaakin. Sen hetken täytyi kate blandista tuntua helvetiiseltä. Vaikka en olisi milloinkaan nähnyt kun oleman väijyvän kenenkään miehen silmissä, näin sen nyt ainakin blandin katseessa. Hän rakastaa vaimoaan. Sehän tässä juuri onkin kummallisinta. Tuliko Duane tänne tapaamaan vaimoani? Kysyi Bland tiukasti. Ei, vastasi Jennie. Hän on siis kosiskellut sinua. Niin? Onko hän rakastunut sinuun? Kate sanoi niin. Ei en tiedä, hän ei ole sanonut sitä minulle. Mutta sinä kai olet rakastunut häneen? Kyllä, vastasi jennie ja Buck, teidän olisi pitänyt nähdä hänet. Hän heitti päänsä pystyyn ja hänen silmänsä oikein leimusivat. Bland näytti hämmästyvän katsellessaan häntä. Ja Allovei, tuo pieni haisunäätä henkipatoksi, oikein huudahti. Sana sattui hänen arimpaan kohtaansa, koska hän rakastaa Jennietä. Ja Jennien ulkomuoto olisikin sillä kertaa karkoittanut vaikka kenen pois. Allovei livahti pihalle kuin varjo. Kerroinhan teille hänen koettaneen taivuttaa blandia naittamaan Jennien hänelle. Siis voi tuollainen Allovain tapainen roistokin rakastua naiseen. Bland käveli edestakaisin huoneessa ollen melkein suunniltaan. Jennie. Sanoi hän kääntyen uudelleen Jennien puoleen, uskallatko vannoa henkesi uhalla puhuvasi totta. Eikö kate ole rakastunut tuoneen? Onko hän sallinut hänen tulla tapaamaan vain sinua? Eikö heidän välillään ole ollut mitään? Ei vannon sen, vastasi Jennie ja Bland istuutui kuin selkäänsä saanut mies. Mene nukkumaan, sinä kalpeanaamainen, Bland nieli jonkun sanan, luullakseni hyvin ilkeän, vapisten oikein tuolissaan. Jennie poistui silloin ja Kate alkoi saada hermokohtauksia. Ja setänne Eusre pujahti ovesta pihalle tullen kotiin. Duane ei kyennyt puhumaan sanaakaan Eusren pitkän selostuksen loputtua. Hän tunsi huojennusta, sillä hän oli todellisuudessa odottanut jotakin paljon pahempaa ja hän oikein hurmaantui ajatellessaan, että Jennie oli vannonut väärin suojellakseen tuota turmeltunutta naista. Kuinka arvoituksellisia nuo naiset sentään ovatkaan? Niin meidän pieni asiamme on nyt sillä asteella, jatkoi Eusre miettiväisesti. Ymmärrätte kai Buk sen yhtä hyvin kuin minäkin, että ellette olisi sellainen mies, joka on näyttänyt osaavansa käsitellä revolveria ihmeellisen taitavasti, olisitte nyt täynnä lyijyä. Jos teidän vain onnistuu sattumalta tappaa Bland ja Allovey, voitte varmasti elää yhtä turvallisesti täällä rajalla kuin Santonessakin. Sellaisen maineen hankkii revolveri miehelle täällä taistelujen maassa. Yhdeksäs luku. Molemmat miehet heräsivät varhain ja vaikenivat aavistaessaan tulevia vaikeuksia ja miettiessään sitä seikkaa, että kauan suunnitelun toiminnan hetki oli nyt koittanut. Tuntui kummalliselta, että niin puhelias mies kuin Eusre voi vajeta niin pitkän aikaa, mutta siitä voitiinkin käsittää, kuinka kuolettavan vakava suunniteltu tehtävä oli. Aamiaista syötäessä hän sanoi vain muutamia tavallisia ruoan tarjoiluun liittyviä sanoja mutta aterian lopussa hän näytti harkinneen asian loppuun. Buk kuta pikemmin nyt sitä parempi, sanoi hän silmien välähtäessä. Kuta vähemmän aikaa tuhlaamme nyt, sitä vähemmän Bland hämmästyy. Olen valmis silloin kuin tekin, vastasi Duane tyynesti nousten pöydästä. No satuloikaa siis hevoset, jatkoi Eusre töykeästi. Sitokaa niiden selkään valmistamani kääryt yhden kumpaankin satulaan. Ei voi vielä tietää, vaikka jommankumman hevosen täytyisikin kantaa kaksinkertaista kuormaa. On siunattu asia, että molemmat hevoset ovat suuret ja voimakkaat. Ruulakseni Eusrese tänne ei menetellyt lainkaan viisaasti tuodessaan tänne hevosenne ja laittaessaan ne valmiiksi. Eusre, toivoakseni ette joudu pulaan täällä. Pelkään sitä. Antakaa minun nyt suoriutua lopusta yksinäni, sanoi Duane. Vanha henkipatto katsoi häneen ivallisesti. Niin se olisi hirveätä nyt, vai mitä? Mutta jos haluatte tietää sen, niin olen jo joutunut pulaan. En kertonutkaan teille eilen, että Ches Allovei jo uhkasi minua. Hän alkoi päästä selville kaikesta aika nopeasti. Eusre, aiotte siis lähteä kanssani, kysyi Duane käsittäen äkkiä totuuden. Varmasti joko helvettiin tai sitten turvaan vuorten toisella puolen. Toivoisin olevani revolverisankari. Minusta tuntuu niin tukalalta poistua täältä ampumatta kanininaama Bensonia. Nyt, Buck, pitää teidän ajatella tiukasti sillä aikaa kuin minä käyn vakoilemassa. On vielä melko aikaista, mikä onkin sitä suotuisampaa. Eusrepani hatun päähänsä ja kun hän poistui, näki duane hänen kiinnittäneen revolveri ja ammusvyön uumilleen. Duane näki nyt ensi kerran henkipaton asestautuneena. Duane sulloi vähät tavaransa satulalaukkuihinsa kantaen sitten satulat aitukseen. Siellä kasvavan Alfalfan runsaus ilmaisi hänelle hevosten voineen mainiosti. Ne olivat melkein lihoneet laaksossa oloaikanaan. Hän juotti ne, kiinnitti satulat löyhästi niiden selkään ja pani suitset suuhun. Sitten hän täytti purjekankaiset vesisäkit. Tehtyään sen hän palasi tupaan odottamaan. Sillä hetkellä hän ei tuntenut kiihkoa eikä minkäänlaista muutakaan mielenliikutusta. Hänellä ei ollut enää mitään ajattelemista eikä suunnittelemista. Hetki oli koittanut ja hän oli valmis ymmärtäen täydellisesti kaikkien toivottomat mahdollisuudet, joiden varaan hänen oli antauduttava. Hänen ajatuksensa rajoittuivat Eusreen ja tämän vanhan henkipaton osoittamaan hämmästyttävään uskollisuuteen ja hyvyyteen. Hetket kuluivat hitaasti. Hän katsoi ehtimiseen kellonsa toivoen saavansa panna asian alulle ja pääsevänsä lähtemään ennen henkipattojen heräämistä. Vihdoin hän kuuli Eusren laahustavat askeleet kovalta polulta. Kopina oli kuitenkin tavallista nopeampaa. Kun Eusre ilmestyi näkyviin tuvan nurkan takaa, ei Duane ollut niin paljon hämmästynyt kuin huolissaan nähdessään henkipaton kalpeana ja vapisevana. Hän oli aivan märkänä hiestä ja näytti hurjalta. Onni on ainakin vielä meidän puolellamme, Buk huohotti hän. Ette siltä näytä, vastasi Duane. Olen hirveän pahoinvoipa. Tapoin juuri erään miehen. Ensimmäisen elämässäni. Kenen sitten, kysyi Duane säpsähtäen. Kaniinin naama Bensonin. Ja vaikka voinkin huonosti, riemuitsen kuitenkin siitä. Kävelin tietä pitkin katsellen ympärilleni. Näin allovain menevän degerien luo. Hän on hyvissä väleissä heidän kanssaan. Menin sinne tietysti kyselemään. Olin kaikissa tapauksissa iloinen nähdessäni hänen poistuvan Blandin talosta. Eikä hän nähnyt minua. Pistäytyessäni Bensoniin näin siellä vain kaniininaaman ja muutamia meksikolaisia, joille hän jakeli määräyksiä. Benson ei ole milloinkaan sietänyt minua nytkin hän tiuskaisi, ettei hän antaisi parin sentin hintaista tupakkapalastakaan hengestäni. Kysyin, mitä hän tarkoitti. Koetatte pettää päällikköä ja tsessiä, sanoi hän. Jack, paljonko antaisitte omasta hengestänne? Kysyin häneltä. Hän suoristautui hämmästyneenä ja ilkeän näköisenä. Ja silloin täräytin häntä keskelle rintaa. Hän kaatui ja meksikolaiset lähtivät pakoon. Nyt en saa varmaankaan nukkua enää milloinkaan, mutta minun oli se tehtävä. Duane kysyi, oliko laukaus herättänyt huomiota muualla. En nähnyt muita kuin nuo meksikolaiset, vaikka katsoinkin tarkasti. Palatessani oikaisin Blandin talon taakse pumpulipuumetsikön läpi. Tarkoitukseni oli pysytellä piilossa, mutta halusin kuitenkin samalla jollakin tavoin saada selville, oliko Bland jo hereillä. Olin melkein törmätä Beppoon, tuohon poikaan, joka hoitaa Blandin hevosia. Beppo pitää minusta. Ja kun kysyin häneltä hänen isännästään, sanoi hän Blandin olleen ylhäällä koko yön ja tapelleen rouvan kanssa. Ja Book luulen asian olevan näin, Bland ei voinut tyyntyä vielä eilen illalla. Hän oli vihainen ja rupesi ahdistamaan katea jälleen saadakseen hänet väsymään. Yhtä helposti hän olisi voinut ruveta ahdistamaan Jennietä pahemmissa tarkoituksissa. Hän ja Kate ovat kaikissa tapauksissa taistelleet kiihkeästi ja kovasti. Meitä onnistaa todellakin. Siltä näyttää. No niin, minä lähden nyt, sanoi Duane päättäväisesti. Onnistaa, onnistaa todella niin, että minua oikein naurattaa. Bland on ollut pystyssä koko yön mitä väsyttävimmän ratsastusmatkan jälkeen. Hän on varmasti aivan lopussa tänä aamuna, uninen ja vihainen eikä osaa odottaa mitään kummempaa tapahtuvaksi ennen aamiaista. Kävelkää nyt hänen talonsa ja kohdatkaa hänet kuinka vain haluatte. Se on teidän asianne vihjaisen teille sentään, että jos hän tulee pihalle ja haluatte neuvotella, sanokaa hänelle vain ajatelleenne hänen ehdotustaan ja tahtovanne joko liittyä tahi olla liittymättä hänen joukkoonsa. Teidän pitää tappaa hänet ja säästäisi aikaa, jos menisitte sinne revolveri kädessänne. Ja olisi se ehkä viisaintakin, sillä hänkin aikonee menetellä samoin. Entä hevoset? Otan ne haltuuni ja saavun paikalle pari minuuttia teidän tulostanne sinne. Minusta tuntuu siltä, että kaiken pitää olla suoritettu ja jennien pihalla silloin, kun tulen sinne. Päästyämme vain hevosten selkään voimme ratsastaa pois leiristä, ennen kuin allovei tahi joku muu ehtii ryhtyä toimeen. Jennie ei ole paljon kaniinia raskaampi. Suuri musta jaksaa kyllä kantaa teidät molemmat. Hyvä on. Mutta sallikaa minun kerran vielä taivuttaa teitä jäämään tänne ja olemaan sekaantumatta enää tähän asiaan, sanoi Duane vakavasti. Ei. Lähden mukaanne. Kuulittehan, mitä Benson kertoi minulle. Allovei ei suostu enää epäilemäänkään minua. Buk vielä viimeinen sana. Varokaa tuota blandin naista. Duane vain nyökäytti päätään ja sitten ilmoitettuaan satuloineensa hevoset poistui pumpulipuumetsikköön. Kun oikaistiin sen ja kenttien poikki, oli Blandin taloon noin viiden minuutin matka. Mutta Duanesta se tuntui yhtä pitkältä kuin aikaa vievältäkin ja hänen oli hyvin vaikea kulkea hitaasti. Kun hän käveli sinne, tapahtui hänen tunteissaan asteittainen ja kummallinen muutos hän oli jälleen menossa kohtaamaan erästä miestä taistellakseen hänen kanssaan. Hän olisi kyllä voinut karttaa tätä kohtausta, mutta huolimatta siitä tosiseikasta, että hän halusi taistella, ei hän vielä ollut tuntenut tuota kuumaa, selittämätöntä veren kohinaa. Hänen kuolettavan toimintansa vaikutin ei ollut henkilökohtainen ja se muutti asian jollakin tapaa. Ei ketään henkipattoa ollut näkyvissä. Hän näki useita meksikolaisia paimenia nautoineen. Muutamien talojen piipuista kohosi kiemurrellen sinisiä savupiiviä. Savun tuoksuva haju palautti duonen mieleen kodin ja halkojen hakkaamisen hellaa varten. Hän näki joesta kohoavan kerman väristä sumua, joka haihtui auringonpaisteessa. Sitten hän saapui blandin kujanteeseen. Ollessaan vielä jonkun matkan päässä talosta hän kuuli miehen ja naisen kovia vihaisia ääniä. Bland ja Kate riitelivät siis vielä. Hän tarkasti nopeasti ympäristön. Ei ainoata meksikolaistakaan ollut näkyvissä. Silloin hän kiiruhti hieman. Päästyään kujanteen puoliväliin hän käänsi päätään katsoakseen pumpulipuiden välitse. Hän näki Eusren jo tuovan hevosia. Mitkään merkit eivät osoittaneet, että vanha henkipatto menettäisi rohkeutensa lopussa. Duane oli pelännyt sitä. Hän hiljensi nyt kävelemisensä hitaaksi maleksimiseksi. Päästyään kuistiin hän kuuli, mitä tuvassa puhuttiin. Jos teet sen, Bland, tapan taivaan nimessä sekä sinut että hänet. Kate Blandin täyteläinen ääni sanoi tämän huohottaen. Päästä minut. Menen sinne vaikka mikä olisi. Vastasi Bland käheästi. Miksi? Haluan vähän kosiskella häntä. Olisi niin sanomattoman hauskaa, jos saisin nauraa hänen uudelle rakastajalleen. Valehtelet, huusi kate. En aio sanoa, mitä teen hänelle sitten jälkeenpäin. Blandin ääni muuttui vain käheämmäksi intohimosta. Päästä minut nyt. En, en. En päästä sinua sinne. Pakottaisit vain hänet puhumaan totta ja tappaisit hänet. Tottako, kähisi Bland. Niin minä valehtelin. Jenniekin valehteli suojellakseen minua. Ei sinun tarvitse tappaa häntä sen vuoksi. Bland kirosi kauheasti. Sitten seurasi kovaan taisteluun joutuneiden ruumiiden painiskelua, jalkojen siirtelemistä. Kannusten kilinää, jonkun kaatuvan tuolin tahi pöydän aiheuttamaa kolinaa ja sitten naisen tuskanhuutoja. Duane meni avonaisesta ovesta huoneeseen. Kate Bland lepäsi melkein poikittain eräällä pöydällä, jolle hänet oli heitetty, koettain jälleen päästä jaloilleen. Bland oli selin Duaneen. Hän oli aukaisut Jennien kamarin oven ja saanut jo toisen jalkansa kynnyksen yli. Duane kuuli tytön hiljaisen värähtelevän huudon. Silloin hän lausui Blandin nimen kovasti ja selvästi. Bland pyörähti äkkiä kuin kissa jäykistyen sitten kynnykselle. Hänen katseensa, joka oli yhtä nopea kuin hänen tekonsakin, ymmärsi Duanen uhkaavan asennon, josta ei voitu erehtyä. Hänen suuri ruumiinsa täytti koko oviaukon. Hän oli hyvin epämukavassa asennossa saadakseen revolverinsa käteensä, mutta hänellä ei ollut aikaa astua askeltakaan lähemmäksi. Duane näki hänen silmistään, kuinka hän epätoivoisesti punnitsi mahdollisuuksia, kääntäen vain sekunnin murto osaksi katseensa vaimoonsa. Sitten hänen koko ruumiinsa näytti värähtävän hänen kätensä hujahtaessa. Duane ampui hänet. Hän kaatui suulleen ja hänen revolverinsa laukesi sattuessaan lattiaan, irtautuen samalla ojentautuneista sormista. Duane hyökkäsi hänen luokseen ja kumartui hänen puolensa kääntäen hänet selälleen. Bland katsahti häneen lasimaisin silmin heittäen henkensä. Duane, olette tappanut hänet, huusi kate Bland käheästi. Tiesin teidän tekevän sen. Nainen horjui nojautuen seinään laajentunein silmin, voimakkaat kädet ristissä ja kasvot hitaasti kalveten. Hän näytti järkytetyltä ja puoleksi mykistetyltä, mutta ei surulliselta. Jennie huusi duane kovasti. Ah, duane, kuului tytön katkonainen vastaus. Niin, tulkaa tänne! Kiiruhtakaa! Jennie tuli kamaristaan nilkuttaen ja nähden vain hänet. Tyttö kompastui Blandin ruumiiseen. Duane tarttui hänen käsivarteensa vetäisten hänet taakseen, koska hän pelkäsi katea tämän todettua, kuinka häntä oli petetty. Hänen tekonsa oli suojeleva ja lähtönsä ovea kohti yhä merkityksellinen. Duane huusi rouva Bland. Siinä ei ollut aikaa keskusteluun. Duane tunkeutui eteenpäin pitäen jennietä takanaan. Silloin alkoi kujanteelta kuulua teräskinkäisten kavioiden kapsetta. Kate Bland hyökkäsi ovelle. Kun hän kääntyi takaisin, alkoi hänen hämmästyksensä muuttua toteamiseksi. "Mihin aiotte viedä Jennien?" huusi hän kuin mies. "Pois tieltä." vastasi Duane. Hänen katseensa riitti ehkä katelle sanoittakin. Nainen raivostui silmänräpäyksessä hirveästi. Sinä koira. Olet koko ajan pettänyt minua. Kosiskelit minua. Annoit minun uskoa, vannoit rakastavasi minua. Nyt ymmärrän, kuinka ovelasti olet käyttäytynyt. Kaikki vain tuon tytön vuoksi, mutta et voi saada häntä, et pääse täältä ikinä hengissä. Ruovuta tyttö minulle. Anna minun päästä häneen käsiksi hän ei tule enää milloinkaan lumoamaan ainoatakaan miestä tässä leirissä. Hän oli väkevä nainen ja Duane tarvitsi kaikki voimansa torjuakseen hänen hyökkäyksensä. Kate koetti repiä jennietä hänen kohotetun käsivartensa yli. Ja jokainen sekunti lisäsi vain hänen raivoaan. Auttakaa, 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 huusi hän niin kovasti, että ääni varmasti kantautui laakson kaukaisimpaankin tupaan. Olkaa nyt siivosti, huudahti Duane hiljaa tiukasti. Hänellä oli vielä revolveri oikeassa kädessään ja naisen hyökkäysten torjuminen alkoi jo käydä vaikeaksi. Hänen tyyneytensäkin oli haihtunut samalla, kun nainen oli huutanut apua. Olkaa nyt jo siivosti, toisti hän lennättäen katen vihaisesti syrjään. Mutta kate tempasikin äkkiä luodikon seinältä ja perääntyi hapuilen voimakkailla sormillaan liipaisinta. Kun hän sieppasi sen työntäen panoksen sisään ja suunnaten sen, hyökkäsi duane hänen kimppuunsa. Hän työnsi luodikon ylös sen lauetessa, jolloin ruuti poltti hänen kasvojaan. Jennie juokse ulos. Ja sitten äkkiä hevosen selkään, sanoi hän. Jennie hyökkäsi ovesta pihalle. Duane puristi luodikon piipun raudanlujaan otteeseen. Hän oli tarttunut siihen vasemmalla kädellään vetäisten sitä niin kovasti, että raivostunut nainen kaatui lattialle. Mutta duane ei saanut hänen otettaan irtautumaan. Kate oli yhtä voimakas kuin hänkin. Kate, päästäkää irti. Duane koetti säikäyttää naista. Kate ei nähnyt kasvojaan kohti ojennettua revolveria tai sitten oli järki saanut väistyä sellaisen kiihkon tieltä, ettei hän välittänyt enää mistään. Hän kiroilikin. Hänen miehensä oli käyttänyt samoja kiroussanoja, mutta hänen huuliltaan ne kuulostivat kummallisilta, epänaisellisilta ja ilkeämmiltä. Hän taisteli duanea vastaan kuin naarastiikeri eivätkä hänen kasvonsa enää näyttäneet naisen kasvoilta. Henkipattoelämän kaikki pahat puolet, hurjuus, raivo ja tappamiskiihko vaikuttivat tällaisen akin hetkenä hirveästi duaneen. Hän kuuli huudon ulkoa jonkun miehen käheän ja varoittavan huudon. Se pani hänet ajattelemaan ajan hukkaa. Tämä naispaholainen voi ehkä vielä tuhota hänen suunnitelmansa. Päästäkää irti, kuiskasi hän tuntien huuliensa jäykistyvän. Ja juuri tällä vakavalla hetkellä hän irroitti kätensä luodikon piipusta. Silloin väänsi kate äkillisellä, moninkertaisella ja vastustamattomalla voimalla luodikon alas laukaisten sen. Duone tunsi rinnassaan polttavaa tuskaa kuin olisi siihen lyöty tahi pistetty jollakin aseella. Sitten raivoissaan hän tempasi niin voimakkaasti pyssyn piipusta, että nainen lensi seinää vasten. Kate kaatui ja näytti menettävän tajuntansa. Duone hypähti taaksepäin, kääntyi ja hyökkäsi ovesta kuistiin. Revolverin kumeat paukaudukset pysähdyttivät hänet. Hän näki Jennien pitävän käsissään Kimon suitsia. Eusre istui kaadareisin toisen hevosen selässä tähdäten koltillaan ja ampuen sillä kujanteelle päin. Sitten kuului muudan kovempi laukaus ja Eusren ampuminen lakkasi. Hän putosi hevosen selästä. Katsahtain taakseen Duane näki erään miehen lähestyvän kujannetta pitkin. Tulija oli Ches Allovey. Hänen revolverinsa savusi, kun hän lähti juoksemaan. Sitten hän huomasi äkkiä duonen koettaen hiljentää vauhtiaan kohottaessaan käsivarttaan. Mutta tämä pienikin pysähdys osoittautui kohtalokkaaksi. Duane ampui ja Allovei kaatui, jolloin hänen revolverinsa laukesi. Hänen luotinsa vihelsi Duanen vieritse kumahtaen tuvan seinään. Duane riensi hevosten luo. Jennie koetti hillitä korskahtelevaa kimoa. Eusre makasi selällään kuolleena, ruodin reikä rinnassaan, kasvot vakavina ja käsi tarrautuneena revolverin perään ja suutsiin. Jennie olette rohkea tyttö, kuten otaksuinkin, huusi Duane hillitessään hevosta, jota Jennie oli pidellyt kiinni. No nyt satulaan. Kas niin. Viis siitä, vaikka jalustimet ovatkin pitkät, koettakaa pysytellä siinä. Hän tempaisi suitset Eusren jäykistyneestä kourasta hypäten selkään. Säikähtyneet hevoset läksivät heti juoksemaan kiitäen kujannetta pitkin tielle. Duane näki asunnoistaan juoksemaan lähteviä miehiä. Hän kuuli huutojakin, mutta ei laukaustakaan ammuttu. Jennie näytti pysyvän hevosensa selässä, vaikka hän huojuikin jalustimitta sinne tänne, niin että Duane ratsasti lähemmäksi tarttuen hänen käsivarteensa. Sitten he ratsastivat laakson päähän tielle, joka vei jyrkän ja vaikeakulkuisen rimrokin yli. Kun he rupesivat kiipeämään, katsoi Duane taakseen. Ei ketään takaa ajajaa ollut näkyvissä. Jennie, olemme pääsemäisillämme pakoon, huusi hän riemastuttaakseen tyttöä äänellään. Mutta Jennie katsoi kauhistuneena hänen rintaansa, kun hän kääntyessään katsomaan taakseen joutui vastakkain Jennien kanssa. Ah, duane, paitanne on aivan märkänä verestä, änkytti tyttö viitaten vapisevalla sormillaan. Kuullessaan hänen sanansa duane huomasi kaksi seikkaa, käsi, jonka hän vaistomaisesti oli painanut rinnalleen, piteli vielä revolveria ja hän oli saanut vaikean haavan. Häntä oli ammuttu rintaa niin alas, että hän vakavasti pelkäsi henkensä olevan vaarassa. Luodin tekemästä reiästä vuoti kovasti verta sekä siitä kohdasta, josta se oli mennyt sisään, että paikasta, josta se oli tullut ulos, veren maksoittumatta ollenkaan. Hänen suustaan ei kuitenkaan tullut verta, vaikka hän alkoikin sylkeä punertavaa vaahtoa. Heidän ratsastaessaan eteenpäin Jennie katsoi häneen kalpein kasvoin puhumatta sanaakaan. Olen vaikeasti haavoittunut, Jennie, sanoi Duane, mutta kestän kuitenkin luullakseni. Ampuiko tuo nainen teitä? Ampui. Hän oli oikea paholainen. Eusre käski minua varoa häntä. En ollut tarpeeksi nopea. Ei suinkaan teidän ollut pakko, kysyi tyttö vapisten. Ei, ei. Vastasi Duane. He eivät keskeyttäneet kiipeämistään, vaikka Duane repi huivinsa kääreiksi, joilla hän sitoi lujasti haavansa. Levänneet hevoset kulkivat nopeasti, vaikka tie olikin huono. Aukeilla paikoilla Duane katsoi taakseen. Kun he nousivat viimeisen jyrkän rinteen laelle ja saapuivat Rim-Rokin huipulehuomaamatta laaksossa minkäänlaisia takaa-ajon merkkejä ja nähden vain villin, kumpuisen erämaan edessään, kääntyi Duane tytön puoleen vakuuttaen hänelle, että heillä nyt oli kaikki pakenemismahdollisuudet puolellaan. Entä haavanne, änkytti tyttö huolestuneen ja vakavan näköisenä. Nään veren tippuvan selästänne. Jennie ei minua niin helposti tapeta, sanoi hän. Sitten hän vaikeni kiinnittäen tarkkaavaisuutensa epätasaiseen tiehen. Hän huomasi hetkisen kuluttua, ettei hän ollut ratsastanut Blandin leiriin tämän kautta. Mutta sillä ei ollut väliä, sillä jokainen Rimrokin taakse vievä tie oli tarpeeksi turvallinen. Hän halusi vain päästä kauaksi johonkin villiin piilopaikkaan, jonne hän voisi kätkeytyä niin pitkäksi ajaksi, että hänen haavansa ehtisi parantua. Hänen rinnassaan paloi kuin tuli ja hänen kurkkuaan poltti niin, että hänen oli pakko tuon tuostakin nielaista kulahdusvettä. Hän alkoi tuntea melkoisia tuskiakin, jotka yhä lisäytyivät tuntien kuluessa väistyäkseen vihdoin puutunaisuuden tieltä. Siitä lähtien tarvitsi hän kaikki suuret voimansa ja kaiken kestävyytensä. Hän menetti vähitellen vakavan asentonsa ja terävän näkönsä, todeten, että jos hän tapaisi sattumalta vihollisia tahi jos takaa ajavat henkipatot saavuttaisivat hänet, kykenisi hän vain heikkoon vastarintaan. Sen vuoksi hän kääntyikin eräälle tielle, jota näytti vain harvoin kuljetun. Sen jälkeen hän alkoi tuntea aistiensa yhä enemmän puutuvan. Hän tunsi voivansa pysytellä satulassa vielä vähän aikaa, vaikka tiesikin voimiensa loppuvan kesken. Sitten hän ajatteli, että hänen pitää neuvoa Jennietä, jotta Jennie siinä tapauksessa, että hän jäisi yksikseen, tietäisi hieman, mitä hänen olisi tehtävä. Jennie minusta ei ole piakkoin enää mihinkään, sanoi hän. Ei en tarkoita sitä, mitä ajattelette, putoan vain pian satulasta. Voimani alkavat olla lopussa. Jos kuolen, ratsastakaa takaisin päätielle. Piileskelkää ja levähdelkää päivisin ja ratsastakaa öisin. Päätie vie eräälle joelle. Voitte luulakseni päästä nuoseen asti, missä varmasti joku karjanomistaja ottaa teidät luokseen asumaan. Duane ei kuullut Jennien epäselvää vastausta, jatkoi vain ratsastustaan näkemättä hetkisen kuluttua enää tietä ja kuulematta hevosensa askelia. Hän ei tiennyt matkustivatko he vielä penikulman vai monta. Mutta hän tunsi, milloin hevonen pysähtyi, tietäen epämääräisesti putoavansa ja tuntevansa jennien käsivarren ympärillään, ennen kuin kaikki mustui hänen silmissään. Kun hän tuli tajuihinsa, huomasi hän lepäävänsä pienessä meskuitepensaan, oksista kyhätyssä majassa. Se oli lujasti rakennettu ja nähtävästi jo muutamia vuosia vanha. Siinä oli kaksi ovea tahi aukkoa, toinen ulkopuolella ja toinen peräseinässä. Duane kuvitteli sen pakolaisten rakentamaksi, sellaisten, jotka olivat halunneet pitää silmällä kumpaakin suuntaa tahtomatta tulla yllätetyiksi. Hän tunsi olevansa heikko eikä halunnut liikkua. Missä hän mahto ollakkaan? kummallinen kuvaamaton ajan ja etäisyyden jonkin kauan aikaa sitten sattuneen tapahtuman aiheuttama tunne painosti häntä. Mutta Eusren tekemien käärien näkeminen käänsi hänen ajatuksensa Jennieen. Mihin oli tyttö joutunut? Hänen työnsä merkkeinä majassa olivat kytevä tuli ja pieni mustunut kahvipannu. Ehkä hän oli ulkona pitämässä silmällä hevosia tahi hakemassa vettä. Duane luuli erottavansa askelia ja kuunteli, mutta tunsi itsensä väsyneeksi, ja hetkisen kuluttua hänen silmänsä sulkeutuivatkin, ja hän vaipui uneen. Kun hän heräsi siitä, huomasi hän Jennien istuvan vieressään. Tyttö näytti jollakin tavoin muuttuneen. Hänen puhuessaan tyttö säpsähti kääntyen kiihkeästi hänen puoleensa. Duane huudahti hän. Hallo. Kuinka voitte, jennie, ja miten minun laitani mahtaa olla, sanoi hän huomaten puhumisen hieman vaikeaksi. Ah, voin vallan mainiosti, vastasi tyttö. Ja tekin olette tointunut ja haavanne ovat menneet umpeen, mutta olette ollut hyvin sairas. Kuumetta, luullakseni. Tein kaiken voitavani. Duane huomasi nyt tytössä tapahtuneen muutoksen perustuvan ihon kalpeuteen ja kiinteyteen, kuopalle painuneihin silmiin ja jännittyneeseen ilmeeseen. Kuumettako? Kuinka kauan olemme olleet täällä, kysyi hän. Tyttö otti muutamia piikiviä duonen hatusta laskien ne. Yhdeksän. Olemme olleet täällä yhdeksän päivää, vastasi hän. Yhdeksän päivääkö, huudahti Duane uskomatta korviaan. Mutta katsadettuaan tyttöön toisen kerran sai hän varmuuden, että tyttö tarkoitti totta puheellaan. Olenko ollut niin kauan sairaana? Tekö olette hoitanut minua? Niin. Blandin miehet eivät siis seuranneetkaan meitä tänne. Eivät. Missä hevoset ovat? Ne ovat laitumella muutamassa kuilussa tuolla takalistolla. Siellä on runsaasti ruohoa ja vettä. Oletteko nukkunut ollenkaan? Olen vähän. Viime aikoina en enää pysynyt hereilläni. Hyvä Jumala! Kuinka olisi muu voinut ollakaan mahdollista? Miten tukalalta teistä on mahtanut tuntuakaan istua täällä yötä päivää, hoitaa minua ja pitää silmällä henkipattoja? Kertokaa minulle nyt kaikki. Siinä ei ole paljonkaan kertomista. Haluan kuitenkin tietää, mitä olette tehnyt ja miltä teistä on tuntunut. En muista kaikkea ehdottoman tarkasti, vastasi Jennie vaatimattomasti. Ratsastimme kai tuona päivänä, jolloin lähdimme liikkeelle, ainakin 40 penikulmaa. Teistä vuoti verta koko ajan. Iltapäivällä retkotitte jo hevos ennen kaulalla. Kun tulimme tähän paikkaan, putositte satulasta maahan. Vedin teidät tänne ja tyrehdytin verenvuodon. Luulin teidän kuolevan sinä yönä. Mutta aamulla rupesin jälleen vähän toivomaan. Olin unhottanut hevoset kokonaan, mutta onneksi ne olivat pysähtyneet melko lähelle. Otin ne kiinni ja vein ne tuonne kuiluun. Kun haavanne menivät umpeen ja aloitte hengittää voimakkaammin, luulin teidän piankin paranevan. Mutta kuume viivyttikin tointumistanne. Hourailitte kovasti ja se pahoitti mieleni, koska en jaksanut hillitä teitä. Jokainen meitä etsivä mies olisi saattanut kuulla huutonne pitkän matkan päähän. En tiedä, pelkäsinkö silloin enemmän kuin ollessanne rauhallinen. Täällä kaikkialla ympäristössä oli sitä paitsi niin synkkää, yksinäistä ja hiljaista. Panin joka päivä kiven hattuunne. Jennie, olette pelastanut henkeni, sanoi Duane. En tiedä, ehkä olenkin. Tein kaiken, mitä osasin, vastasi jennie. Tekin pelastitte henkeni ja enemmänkin. Heidän katseensa yhtyivät pitkäksi ajaksi ja sitten he puristivat lujasti toistensa käsiä. Jennie, pääsemme nyt varmasti pakoon, sanoi duane iloisesti. Paranen muutamassa päivässä. Ette tiedäkään, kuinka voimakas olen. Hiileskelemme päivisin ja ratsastamme öisin. Voin viedä teidät joen toiselle puolen. Entä sitten, kysyi Jennie. Sieltä löydämme kyllä jonkun rehellisen karjanomistajan. Entä sitten, toisti Jennie itsepäisesti. Sitten aloitti Duane hitaasti, en tiedä, sillä en ole vielä ajatellut sen pitemmälle. Ja jo sekin, että sain itseni vakuutetuksi niin paljosta, oli melko vaikeaa. Olette silloin turvassa. Teidän pitää kertoa tarinanne, jolloin teidät lähetetään johonkin kylään tai kaupunkiin hoidettavaksi, kunnes voidaan ilmoittaa jollekin sukulaisellenne tai ystävällenne. Entä te, kysyi Jennie kummallisella äänellä. Duane vaikeni. Mitä aiotte tehdä, jatkoi tyttö. Jennie, minun on pakko palata takaisin muihin asumet omiin seutuihin. En uskalla näyttäytyä kunniallisille ihmisille, sillä minähän olen henkipatto. Ette ole mikään rikollinen, vastasi jennie hyvin kiihkeästi. Jennie, täällä rajaseudulla ei henkipaton ja rikollisen välinen pieni ero merkitse juuri mitään. Ette suinkaan aio palata takaisin noiden hirveiden miesten luo. Tehän olette niin ystävällinen ja miellyttävä ja niin hyväkin. Ah, duane, älkää palatko sinne. En voi palata takaisin henkipattojen luo, en ainakaan blandin joukkoon. Ei, minun on vaellettava yksinäni, yksinäisenä sutena, kuten täällä rajalla sanotaan. Mitä muutakaan voisin tehdä, Jennie? Ah, en tiedä. Ettekö voisi piiloutua jonnekin? Ettekö voi livahtaa pois koko Teksasista ja matkustaa jonnekin kauaksi? En voisi milloinkaan päästä pois Teksasista joutumatta kiinni. Voisin kyllä piiloutua, mutta täytyy hän elääkin. Älkää olko huolissanne minun vuokseni, Jennie. Duane voi jo kolmen päivän kuluttua kiivetä hyvin vaikeasti hevosensa selkään. Päivisin vain lyhyen matkan kerrallaan, hän ja Jennie ratsastivat takaisin päätielle piiloutuen sen viereen, kunnes Duane oli levännyt tarpeekseen. Sitten pimeän turvissa he ratsastivat pois Rim Rokin rotkoista pysähtyen varhain aamulla ensimmäisen lähteen viereen levähtämään. Siitä he lähtivät illan pimetessä, piiluutuen jälleen päivän koittaessa. Vihdoin päästyään nuesjoen toiselle puolen, duane tiesi jennien olevan turvassa, mutta itse joutuneensa suureen vaaraan. He olivat tulleet sellaisille seuduille, joita hän ei tuntenut ollenkaan. Jossakin joen itäpuolella oli karjakartanoita, jotka sijaitsivat kaukana toisistaan. Mutta hän voi yhtä hyvin löytää millaisen karjanomistajan, joka oli yhteistoiminnassa henkipattojen kanssa, kuin sellaisen, joka oli rehellinen. Duone toivoi, ettei hänen hyvä onnensa pettäisi häntä tässä hänen viimeisessä jennielle tekemässään palveluksessa. Huolehtiessaan siitä ei hän voinut olla kiinnittämättä huomiotaan omaan tilaansa. Hän oli noussut vuoteeltaan liian pian, ratsastanut nopeasti liian kauaksi, ja tunsi nyt voivansa millä hetkellä hyvänsä vierähtää satulasta maahan. Vihdoin erään pitkän meskuitepensa itten pilkuttaman tomuisen maakaistaleen takaa rupesi siintämään muudan vihertävä täplä ja pieni punainen karjakartano. Hän ohjasi hevosensa sinne päin, kääntäen kasvonsa sivulle koettaen näyttää iloiselta jennien vuoksi. Tyttö näytti sekä onnelliselta että surulliselta. Saavuttuaan lähemmäksi hän näki, että omistaja oli toimelias maanviljelijäkin. Ja toimeliaisuushan tietää rehellisyyttäkin. Siellä oli alfalfakenttiä, hedelmäpuita, aituuksia, tuulimyllypumppuja ja kasteluojia sievän pienen tiilirakennuksen ympärillä. Muutamia lapsia leikki pihalla ja tapa, millä he juoksivat pakoon duonea, kertoi heidän eristetyn elämänsä yksinäisyydestä ja vaaroista. Duane näki erään naisen tulevan kuistiin ja sitten muutaman miehen. Viimeksi mainittu katsoi tarkasti tulijoita tullen sitten pihalle. Hän oli vaaleatukkainen pisamainen teksasilainen. Päivää, vieras, huudahti hän Duanen pysähtyessä. Laskeutukaa satulasta, te ja naisenne oletteko sairas vai onko teitä ammuttu vai mitä? Sallikaa minun. Retkottaessaan satulassa Duane kohdisti tutkivan katseensa karjanomistajaan ja luulen näkevänsä miehessä hyvää tahtoa, ystävällisyyttä ja rehellisyyttä uskalsi hän kaiken tämän yhden tarkan katseen varaan. Sitten hän melkein liukui satulasta maahan. Kartanon omistaja tarttui häneen auttaen hänet lavitsalle istumaan. Martha, tulehan tänne, huusi hän. Tämä mies on sairas. Ei häntä onkin ammuttu tai sitten en enää tunne veritäpliä. Jenniekin oli liukunut satulastaan maahan ja rientänyt tuonen luo, joka oli jo melkein pyörtymäisillään. Oletteko hänen vaimonsa, kysyi tilanomistaja. En. Olen vain muudan tyttö, jonka hän pelasti henkipattojen käsistä. Ah, kuinka kalpea hän onkaan. Duane. Duane. Buk Duaneko, kysyi karjanomistaja kiihkeästi. Blandin ja allovain tappajako. Olen hänelle suuressa kiitollisuuden velassa ja aion maksaa sen, nuori nainen. Kartanon omistajan vaimo tuli nyt pihalle onnistuen samalla kertaa sekä ystävällisellä että taivuttavalla tavallaan pakottamaan Duanen juomaan muutamasta pullosta. Mutta Duane ei ollutkaan vielä niin heikko, ettei olisi tuntenut sen sisältöä, ja hän pyysikin hiljaa vettä. Juotuaan hän sanoi. Niin olen duane. Olen vain rasittanut itseäni liiaksi, siinä kaikki. Haavani, jotka sain Blandin leirissä, ovat jo parantumaisillaan. Tahdotteko ottaa tämän tytön luoksenne ja piilottaa hänet, kunnes henkipattojen kiihko asettuu? Tahdon varmasti, vastasi teksasilainen. Kiitoksia. Pidän teidät mielessäni voidakseni korvata teille. Mitä aiotte nyt tehdä? Levätä hetkisen ja sitten palata viidakkoon takaisin. Nuori mies, ette ole nyt matkakunnossa. Ajavatko rosvot teitä takaa? Pääsimme luullakseni livahtamaan blandin miesten käsistä. Hyvä. Kuunnelkaa nyt ehdotustani. Otan teidät ja tytön tänne luokseni ja piilotan teidät molemmat, kunnes paranette. Siinä ei ole mitään vaaraa. Lähin naapurini on viiden penikulman päässä ja olemme vain harvoin tekemisissä toistemme kanssa. Uskallatte melko paljon. Henkipatot ja vartijat etsivät minua, vastasi Duane. En ole milloinkaan vielä nähnyt ainoatakaan vartijaa näillä mailla ja olen aina tullut toimeen henkipattojen kanssa paitsi ehkä Blandin. Olen teille suuressa kiitollisuuden velassa. Hevoseni voivat ehkä ilmaista teidät, lisäsi Duane. Piilotan nekin muutamaan paikkaan, missä on ruohoa ja vettä. Siellä ei käy kukaan. Suostukaa nyt ja sallikaa minun auttaa teidät sisään. Duonen tämän kovan päivän viimeiset haihtuvat vaikutelmat olivat oikean vuoteen aiheuttama kummallinen tunne, hänen raskaitten kenkiensä riisumisen suoma huojennus ja jennien pehmeän ja viileän käden laskeutuminen hänen polttavalle otsalleen. Hän oli sairaana kolme viikkoa ennen kuin hän alkoi parantua ja kului vieläkin viikko ennen kuin hän voi kävellä hieman ulkona iltahämärissä. Sen jälkeen palasivat hänen voimansa nopeasti ja vasta tämän pitkän toimettomuuden lopussa sai hän tarmonsa takaisin. Melkein koko sairastamisaikansa hän oli ollut hyvin vaitelias ja synkkä. Jennie, aion piakkoin taasen lähteä matkalle, sanoi hän eräänä iltana. En voi käyttää hyväkseni tämän hyvän Andrewsin hyväntahtoisuutta enää pitempää aikaa, mutta en milloinkaan unhota hänen jalomielisyyttään. Hänen vaimonsakin on ollut meille niin hyvä. Niin, Jennie, teidän ja minun on sanottava toisillemme jäähyväiset hyvinkin pian. Älkää kiiruhtako pois, vastasi Jennie. Jennie oli ruvennut hänestä viime aikoina tuntumaan melkein vieraalta. Hän oli nyt aivan toisenlainen kuin se tyttö, jota hän oli mennyt tapaamaan rouva Blandin taloon. Duanesta tuntui hänen vastahakoisuutensa sanoa jäähyväiset toistamiseen ilmaistulta pahoittelulta, että Duanen oli pakko palata takaisin erämaahan mutta samalla pakotti se jollakin tavoin Duanea kiinnittämään häneen enemmän huomiota. Jenniellä oli nyt yllään yksinkertainen valkoinen puku, jonka hän oli ommelut rouva Andrewsin hänelle antamista tarpeista, ja sitä paitsi olivat lepo ja hyvä ruoka voimistuttaneet häntä. Vaikka hän oli ollutkin kaunis tuolla henkipattojen pakopaikassakin, oli hän nyt jotakin vielä enemmän mutta hän oli vieläkin yhtä kalpea ja yhtä jännittyneen näköinen, ja hänen tummat silmänsä näyttivät yhä olevan täynnä ahdistavia varjoja. Huomattuaan tämän tytössä tapahtuneen muutoksen Duane piti häntä tarkemmin silmällä tullen yhä varmemmaksi siitä, että hän tulisi hyvin pahoilleen, ellei saisi tavata tyttöä enää. Luultavaa on, ettemme tapaa toisiamme enää milloinkaan, sanoi hän. Tuntuu niin kummalliselta ajatellakaan sitä. Olemme kokeneet yhtä ja toista kovaa yhdessä, ja minusta tuntuu kuin olisin tuntenut teidät jo kauan aikaa. Jennie näytti ujolta, melkeinpä surulliselta, minkä vuoksi Duane vaihtoi puheenaiheen vähemmän henkilökohtaiseksi. Andrews palasi eräänä iltana kotiin Hunsvillestä, jossa hän oli ollut muutamia päiviä. Duane, kaikki puuvat nyt siitä, kuinka te hajoititte Blandin joukon, sanoi hän painavasti ja täynnä uutisia. Siinä on hieman liioittelua verraten teidän omaan kertomukseenne, mutta olette varmasti saanut itsellenne paljon ystäviä nuosen tällä puolen. Täällä ei varmasti ole ainoatakaan kaupunkia, jonka asukkaat eivät tahtoisi toivottaa teidät tervetulleeksi luoksensa. Huntsville kuitenkin tekee pienen poikkeuksen, koska puolet sen asukkaista ovat roistoja ja luullakseni ne ovat kaikkein pahimpia, jotka äänekkäimmin teitä ylistivät tapasin esimerkiksi King Fisherin, tuon näiden seutujen henkipattojen päällikön. No niin, King luulee olevansa rehellinen kansalainen. Hän sanoi minulle, kuinka suuriarvoinen työnne on tälle rajaseudulle ja kaikille rehellisille karjanomistajille. Nyt kun Bland ja Allovey ovat poissa tieltä, voi Kingfisher varastaa karjaa helpommin. Puhutaan, että Hardin muuttaa asumaan Blandin laaksoon, mutta en voi sanoa, onko siinä mitään perää. Sitä voidaan kuitenkin suuresti epäillä. Menneinä aikoina, kun joku kuuluisa henkipattojen päällikkö joutui tuhon omaksi, hajosi hänen joukkonsa melkein aina muuttaen muualle, koska ei tavallisesti kukaan voinut ruveta johtamaan miehiä. Kuulitteko kerrottavan, ajaako joku henkipatto minua takaa, kysyi Duane. Ei ainakaan kukaan Blandin joukosta, se on varmaa, vastasi Andrews. Fisher sanoi, ettei siellä milloinkaan satuloitu ainoatakaan hevosta teidän takaa ajoanne varten, koska siellä ei kukaan pitänyt blandista. Hänen miehensä pelkäävät kaikissa tapauksissa lähteä jälkeenne. Voisitte ratsastaa suoraan hunsvilleen, missä joutuisitte suurten suosionosoitusten esineeksi. Olisitte siellä varmasti turvassa, paitsi silloin, kun joku tyhmä kapakkasankari tahi ilkeä yrittäisi ampua teidät voidakseen sitten kerskailla sillä. Sellaisia miehiä tulette kohtaamaan kaikkialla, duane. Kykenen ratsastamaan ja pitämään huolta itsestäni päivän tahi parin kuluttua, jatkoi duane. Silloin haluaisin lähteä, mutta tahtoisin keskustella kanssamme vähän jenniestä hän saa hyvin kernaasti jäädä tänne luoksemme. Kiitoksia, Andrews. Olette ystävällinen mies, mutta haluan viedä Jennien hieman kauemmaksi Rio Grandesta, koska hän ei milloinkaan olisi turvassa täällä. Ja sitä paitsi voi hän ehkä vielä kohdata jonkun sukulaisensakin. Hänellä on muutamia, vaikka hän ei tiedäkään, missä he asuvat. Hyvä on, Duane, tehkää, kuten parhaaksi näette. Kuullakseni olisi parasta nyt, että veisitte hänet johonkin kaupunkiin. Ratsastakaa pohjoiseen päin ja koettakaa päästä joko Selbyvilleen tahi kroketiin. Ne ovat molemmat hyviä kaupunkeja. Ilmaisen Jennielle sellaisten miesten nimet, jotka kyllä mielellään auttavat häntä. Teidän ei tarvitse mennä kaupunkiin ollenkaan. Kumpi paikka on lähempänä ja kuinka kaukana? Selbyville. Sinne on noin parin päivän matka. Seudulla kasvatetaan vain vähän karjaa, joten teidän ei tarvitse pelätä rosvoja. Mutta parasta sittenkin on, että lähdette matkalle illalla ja ratsastatte varovasti. Pari päivää myöhemmin auringon painuessa länteen nousivat duane ja Jennie ratsujensa selkään sanoen jäähyväiset kartanon omistajalle ja hänen vaimolleen. Andrews ei halunnut kuunnellakaan duanen kiitoslauselmia vannon olevani teille vieläkin kiitollisuuden velassa, sanoi hän. Mitä voisin tehdä hyväksenne, kysyi Duane. Ehkä palaan tänne vielä jonakin päivänä. Ellette silloin laskeudu satulasta ja tule sisään, ette ole ystäväni. En nyt muista mitään erityistä. Mutta malttakaas nyt juolahti sattumalta mieleeni jotakin. Hän vei Duanen äänen kuulmattomiin ja jatkoi kuiskaten, Buck, olin ennen rikas, mutta Muudan Brown, Rodney Browniminen mies, riisti omaisuuteni. Hän asuu Wuntsvillessä ja on viholliseni. En ole milloinkaan ollut mikään tappelupukari, enkä sen vuoksi ole tehnyt hänelle mitään. Hän saattoi minut vararikkoon varastamalla koko omaisuuteni. Hän on hevos ja karjanvaras ja hänellä on tarpeeksi suuri ylivalta siellä voidakseen elää turvallisesti. Minun ei tarvinne sanoa enempää. Onko tämä Brown sama, joka ampui erään Stevens-nimisen henkipaton, kysyi Duane uteliaana. Aivan sama. Kuulin jutun. Brown vannoi ampuneensa luotinsa Stevensin läpi, mutta henkipatto ratsasti sittenkin tiehensä, eikä kukaan saanut asiasta täyttä varmuutta. Luke Stevens kuoli siitä haavasta. Minä hautasin hänet, sanoi Duane. Andrews ei vastannut siihen mitään ja molemmat miehet palasivat naisten luo. Päätie on noin kolmen penikulman päässä täältä ja sitten kuin se haarautuu, lähtekää vasemmalle ja ratsastakaa suoraan eteenpäin. Oliko se niin, Andrews? Oli. Ja onnea nyt vain teille molemmille. Duane ja Jennie lähtivät ajamaan ravia lisäytyvässä hämärässä. Muudan itsepäinen ajatus vaivasi Duanea sillä hetkellä. Sekä Luke Stevens että kartanon omistaja Andrews olivat vihjaisseet Duanelle, että hän tappaisi erään Brownimisen miehen. Hän toivoi nyt kaikesta sydämestään, etteivät he olisi maininneet siitä mitään, puhumattakaan siitä, että he jo näyttivät otaksuvan teon kuin suoritetuksi. Kuinka verenhimoinen maa tämä Teksas sentään olikaan? Miehet, jotka ryöstivät ja joilta ryöstettiin, halusivat molemmat murhata. Maan henki oli sellainen. Duane päätti kaikin Mokomin karttaa tämän Rodney Brownin tapaamista. Ja tehdessään tämän päätöksen hän ymmärsi, kuinka vaarallinen hän oli muille ihmisille ja itselleenkin. Joskus hän tunsi, kuinka vähäinen hänen viisaan ja paremman ja hänen hirveän hurjan ja vaarallisen minänsä välinen ero todellisuudessa oli. Hän muuli pelastuvansa vain järkensä avulla ajattelemalla tarkasti vaaraansa ja koettamalla kiintyä johonkin ihanteeseen. Sitten hän rupesi hiljaa keskustelemaan Jennien kanssa kuvaillen tytön tulevaisuuden hyvin valoisaksi. Ilta pimeni hetkisen kuluttua kokonaan, taivas peittyi paksuun pilveen, ei tuulen henkäystäkään tuntunut ja painostava kuumuus ennusti myrskyä. Vihdoin Duane ei voinut nähdä viittä metriä eteensä, mutta hänen hevosensa pysyi silti helposti tiellä. Synkkä pimeys painosti häntä. Nopea ratsastaminen oli mahdotonta ja milloin tahansa voi hän sivuttaa vasemmalle johtavan tien. Sen vuoksi hänen olikin pakko kiinnittää koko huomionsa synkkiin varjoihin edessään. Ja kuin hyvä onni olisi häntä seurannut, hän saapui korkeammalle maalle, missä ei kasvanut niin paljon meskuitepensaita ja missä ei sen tähden ollut niin pimeä, ja siellä juuri hän saapui tienhaaraan. Ja päästyään kerran lähtemään oikealle suunnalle hän tunsi mielensä huojentuvan. Hänen harmikseen rupesi kuitenkin hienosti sataa tihuttamaan. Jennie ei ollut tarpeeksi hyvin puettu sateen varalta eikä hänkään, jos sanomme totuuden. Hän oli sitonut takkinsa, jota hän harvoin käytti tässä kuivassa lämpimässä ilmastossa, satulansa taakse, ja veti sen nyt Jennien ylle. He jatkoivat matkaansa. Satoi lakkaamatta, vieläpä kovemmin kuin alussa. Duane kastui läpimäräksi ja häntä rupesi vilustamaan. Jenniellä oli kuitenkin hieman paremmat olot paksun takin turvissa. Mutta huolimatta näistä epämukavuuksista yö kului nopeasti ja pian tervehti harmaa, synkkä ja sateinen sarastus matkustavaisia. Jennie vaati, että duanen oli etsittävä joku suojainen paikka, mihin hän voi sytyttää tulen ja kuivata vaatteensa, koska hänen tilansa ei vielä sallinut virustumista. Ja todellisuudessa duanen hampaat kalisivatkin mutta suojan löytäminen tästä hedelmättömästä erämaasta oli melkein toivoton yritys. He saapuivat kuitenkin aivan odottamatta eräälle autiolle tiilituvalle, joka sijaitsi lyhyen matkan päässä tiestä. Se ei ainoastaan ollut kuiva sisältä, vaan siellä oli puitakin. Vesilammikoita oli kaikkialla läheisyydessä, mutta ei ruohoa hevosille. Hyvä nuotio ja kuuma ruoka juomineen muutti heidän tilansa toisenlaiseksi ainakin mukavuuteen nähden. Jennie rupesi nukkumaan. Duonen oli pakko valvoa, koska tupa ei ollut mikään sopiva piilopaikka. Sade kiihtyi kiihtymistään ja tuuli kääntyi pohjoiseen. Niin, pohjoinen siellä puhaltaa, mumisi Duone. Ja sitä kestää varmaankin pari-kolme päivää. Ja hänestä tuntui kuin hänen tavaton onnensa olisi jättänyt hänet. Muudan seikka oli hänelle sentään suosiollinen, nimittäin se, ettei luultavasti muita matkustajia myrskyn kestäessä ilmestyisi paikalle. Jennie nukkui duanen valvoessa. Tämän tytön suojeleminen merkitsi hänelle enemmän kuin minkään muun työn suorittaminen hänen entisen elämänsä aikana. Alussa se oli tapahtunut osaksi inhimillisistä tunteista auttaa onnetonta naista ja osaksi vaikutteesta saada itsensä selvästi käsittämään, ettei hän ole mikään henkipatto. Myöhemmin oli kuitenkin tähän liittynyt muudan erilainenkin tunne, kummallinen sen vuoksi, että siihen sisältyi jotakin henkilökohtaista, lämmintä ja suojelevaa. Kun Duane loi katseensa häneen, tuohon hentoon ja solakkaan tyttöön rutistuneine pukuineen ja epäjärjestykseen joutuneine tukkineen, kalpeine, tyynine, mutta unessa hieman ankaroine kasvoineen ja pitkine mustine silmeripsineen, jotka loivat varjonsa poskille, näytti hän käsittävän tytön hentouden, kauneuden ja naisellisuuden paremmin kuin milloinkaan ennen. Hänettä olisi tyttö ehkä tällä hetkellä voinut olla murtunut, surkea olento jossakin blandin talon takahuoneessa. Tämä tosiseikka pani Duanen tuntemaan merkityksensä tytön kohtalon muuttamisessa. Hän oli vielä vahingoittumaton ja nuori, hän kyllä unhottaisi ja tulisi onnelliseksi ja eläisi tullakseen hyväksi vaimoksi ja äidiksi. Tämä ajatus paisutti jollakin tavoin Duanen sydäntä. Hänen tekonsa kuoleman kanssa kamppailemista, kun se oli ollut, oli ollut jalo, auttaen häntä pitämään kiinni haihtuvista toiveistaan. Tuskin kertaakaan olivat nuo aaveet palanneet takaisin kiduttamaan hänen sieluaan Jennien anastettua sian hänen ajatuksissaan. Huomenna pääsisi Jennie hyvien ystävällisten ihmisten joukkoon ja voisi ehkä löytää jonkun sukulaisensakin. Duane kiitti Jumalaa siitä, mutta tunsi siitä huolimatta pistoksen rinnassaan. Jennie nukkui enemmän kuin puolet päivästä ja Duane vartioi pysyen aina valppaana, istuipa, seisoipa tahi kävelipä hän. Sade ropisi tasaisesti katolle ryöpsähtäen silloin tällöin sumuisina pilvinä sisäänkin. Hevoset olivat ulkona muutamassa vajassa, joka tarjosi vain vähän suojaa, ja ne tömistelivätkin levottomina kavioitaan. Duane piti ne satuloituina ja suitsitettuina. Jennie heräsi puolivälissä iltapäivää. He keittivät aterian ja istuutuivat sitten pienen tulen viereen. Tyttö ei ollut milloinkaan tuntunut duonesta muuta kuin surulliselta olennolta, onnettomalta tytöltä, joka ei ollut milloinkaan tyyni eikä tasapainossa. Mutta tänään tuntui duonesta kuin tämä luonteenomainen taipumus mielenliikutuksiin olisi esiintynyt tytössä voimakkaammin kuin ennen. Hän otaksui kuitenkin sen johtuvan pitkäaikaisesta jännityksestä ja epäilystä, jotka nyt lähenivät loppuaan. Mutta joskus, kun Jennie sattui katsahtamaan häneen, ei hän näyttänyt ajattelevan vapauttaan eikä tulevaisuuttaan. Tähän aikaan huomenna olette jo Selbyvillessä, sanoi Duane. Entä te, kysyi Jennie äkkiä. Minäkö? Olen kai menossa johonkin eristettyyn paikkaan, vastasi Duane. Tyttöä värisytti. Minut on kasvatettu Teksasissa. Muistan, kuinka kovaa elämää perheeni miespuoliset jäsenet saivat viettää. Mutta vaikka he olivatkin köyhiä, oli heillä kuitenkin katto päänsä päällä, uuninloukko lämmitelläkseen, lämmin vuode ja joku, joka heitä rakasti. Mutta te, duane hyvä Jumala, mikä teidän elämästänne tuleekaan? teidän pitää ratsastaa, olla aina varuillanne ja piileskellä. Ette saa milloinkaan oikeata ruokaa, ette pielusta päänne alle, ette ystävällistä sanaa, ette puhtaita vaatteita, ettekä ikinä tuntea naisen käden hellää kosketusta. Vain hevoset, tiet, revolverit, kallioiset erämaat ja luolat tulevat tästä alkaen elämänne päätekijöiksi. Teidän täytyy vain jatkaa ratsastustanne, piileskelemistänne ja tappamistanne, kunnes kohtaatte. Hän keskeytti nyykyttäen, painaen päänsä polviensa varaan. Duane oli hämmästynyt ja syvästi liikutettu. Hyvä jennie, kiitän teitä, että ajattelette minusta niin hyvää, sanoi hän värähtelevällä äänellä. Ette ymmärräkään, kuinka paljon se merkitsee minulle. Jennie kohotti kasvojaan, jotka olivat kyynelten kostuttamat, ilmehikkäät ja kauniit. Olen kuullut kerrottavan parhaimpienkin miesten turmeltuvan siellä. Mutta ette suinkaan te. Luvatkaa minulle se. En ole milloinkaan tuntenut teidän laistanne miestä. Minä, minä emme ehkä näe milloinkaan toisiamme jälleen tämän päivän jälkeen, mutta en ikinä unhota teitä. Rukoilen puolestanne enkä milloinkaan lakkaa koettamasta tehdä jotakin hyväksenne. Älkää sen vuoksi joutuko toivottomaksi. Se ei ole milloinkaan liian myöhästä. Toivoni piti minutkin hengissä tuolla Blandin luona ennen teidän tuloanne sinne. Olinhan vain heikko tyttöraukka. Mutta jos minä kerran voin toivoa, niin voitte kai tekin. Pysytelkää poissa miesten joukosta ja eläkää yksinäisenä sutena. Taistelkaa henkenne puolesta, koettakaa kestää maanpakolaisuutenne loppuun, niin ehkä joskus. Sitten hänen äänensä katkesi. Duane puristi hänen kätensä omaansa luvaten yhtä syvästi liikutettuna kuin hänkin muistaa hänen sanansa. Toivottomuudessaan Duanen vuoksi hän oli puhunut viisautta, viitannut Duanelle ainoan elämänsuunnan. Duanen valppaus, minkä mielenliikutus oli hetkiseksi herpaissut, kärjistyi jälleen äkkiä, ja hän huomasi heti, että Kimo, jolla Jennie oli ratsastanut, oli katkaissut marhamintansa ja karannut. Märkä pehmeä maa oli hiljentänyt sen kavioiden kapseen, mutta sen jäljet näkyivät selvästi mudassa. Läheisyydessä oli muutamia meskuitepensaikkoja, joiden väliin hevonen mahdollisesti oli harhaillut. Mutta pian kuitenkin selveni, ettei hevonen ollut tehnytkään niin. Duane ei halunnut jättää Jennietä yksikseen tupaan niin lähelle tietä. Hän nosti sen vuoksi tytön hevosensa selkään käskien hänet mukaansa. Sade oli lakanut ainakin hetkiseksi, vaikka myrsky ei nähtävästi ollutkaan vielä lopussa. Jäljet johtivat erästä uomaa pitkin laajalle kentälle, missä kasvoi niin tiheässä meskuitepensaita, okaisia päärynäpuita ja orjantappuroita, ettei Jennie voinut ratsastaa sinne. Duane oli hyvin huolissaan. Hänen täytyi löytää Jennien hevonen. Aika lensi kuin siivillä. Pian tulisi yö. Hän ei voinut toivoa, että Jennie voisi tarpeeksi nopeasti tunkeutua pensaikon läpi jalan ja päätti sen vuoksi uskaltaa niin paljon, että jätti tytön tiheikön laitaan ja meni sinne yksinään. Kun hän poistui, säpsähti hän kuullessaan äänen. Oliko se jonkun oksan risahdus, jolle hän oli astunut, vai hyökkäys sivulta? Hän kuuli hevosensa kavioiden kärsimättömän kuopimisen ja sitten kävi kaikki hiljaiseksi. Mutta hän kuunteli vieläkin, koska hän ei ollut oikein varma asiastaan. Hän ei ollut milloinkaan varma turvallisuudestaan, sillä hän tiesi liiankin hyvin, ettei hän ikinä voisi olla turvassa tässä maassa. Kimo oli tunkeutunut tiheikön kujanteihin ja duane ihmetteli, mikä sen sinne oli vienyt. Se ei ainakaan ollut hakenut sieltä ruohoa, koska sitä ei siellä ollut laisinkaan. Hetkisen kuluttua hän kuuli hevosen kävelyä ja lähti silloin juoksemaan. Mutta mutaa oli paksuuti ja terävät piikit vaikeuttivat kulkua. Hän saavutti kuitenkin hevosen joutuen samalla paikalle, missä oli paljon aivan tuoreita hevosen jälkiä. Kumartuessaan tutkimaan niitä säikähti hän huomatessaan ne niin tuoreiksi, että ne olivat painautuneet mutaan sateen lakattua. Hevoset näyttivät olleen hyvässä kengässä. Hän suoristausi katsellen varovasti ympärilleen, päättäen heti kiiruhtaa niin pian kuin suinkin takaisin Jennien luo. Mutta hän oli kulkenut melkoisen matkan päähän tiheikköön ja takaisin syöksyminen oli melkein mahdotonta. Kerran tahi pari hän oli kuulevinaan jotakin ritinää pensaikosta, mutta ei pysähtynyt ottamaan niitä selvää. Hän oli nyt varma siitä, että jonkinlainen vaara uhkasi heitä. Äkkiä kantautui hänen korviinsa selvää hevosten kavioiden kapsetta jostakin edestäpäin. Sitten halkaisi muudan huuto ilman, mutta vaikeni äkkiä. Duone hyökkäsi eteenpäin tunkeutuen okaisen viidakon läpi. Hän kuuli Jennien huutavan jälleen rukoilevasti, mikä kuitenkin nopeasti vaiennettiin. Se tuntui kuuluvan enemmän hänen oikealta puoleltaan ja hän hyökkäsi sinne päin. Hetkisen kuluttua hän saapui eräälle aukeamalle, missä oli hiiltyvä nuotio ja jalanjälkien ja muiden merkkien peittämä maa osoitti, että siellä aivan äskettäin oli ollut matkamiehiä. Hyökäten sen poikki hän murtautui pensaikon läpi aukealle maalle, mutta tuli liian myöhään. Hänen hevosensa oli hävinnyt ja samoin Jenniekin. Ei ainoatakaan ratsastajaa ollut näkyvissä eikä kuulunut mitään ääniä, mutta pohjoiseen päin johti leveä hevosten polkema tie. Jennie oli ryöstetty, henkipatot olivat nähtävästi tehneet sen. Duane ymmärsi, ettei takaa jo voinut tulla kysymykseenkään ja että Jennie oli mennyttä kalua. Kymmenes luku. Noin sadan penikulman päässä niistä asuinpaikoista, missä Duanen urotyöt parhaiten tunnetaan, tuolla kaukana ylämaassa, missä nuosen vesi virtaa kirkkaana keltaisten kallioiden välissä, oli pieni, hylätty, sammaltuneista meskuitepaaluista kyhätty tupanen. Se oli rakennettu jo aikoja sitten, mutta oli hyvin säilynyt. Toinen ovi johti ruohottuneelle tielle ja toinen erääseen kuiluun, missä kasvoi tiheää viidakkoa. Lain kettä pakoilevat miehet ja ne, jotka peloissaan piileskelevät tehtyään vääryyttä jollekin, eivät milloinkaan asu näillä rajaseuduilla majoissa, joissa on vain yksi ovi. Paikka oli villin ja aution näköinen, aivan sopimaton muiden ihmisten kuin hylkijöiden asuttavaksi. Heidän olisi ehkä ollut hyvinkin vaikea vaihtaa sitä johonkin toiseen tämän hedelmättömän maan villin kolkkaan. Sillä kuilussa oli aina hyvää vettä, ruohoa vuodet läpeensä, viileitä, varjoisia piilopaikkoja, antilooppeja, kanineja, kalkkunoita, hedelmiä ja penikulmittain kapeaa, kiemurtelevaa, syvää solaa, joka oli täynnä särkyneitä kallioita ja läpipääsemättömiä viidakkoja. Siellä voitiin kuunnella pantterin kiljuntaa, villikissan kirkunaa ja jaguarin karjuntaa. Lähteiden reunoilla kasvavissa kukissa surisi lukemattomia mehiläisiä, jotka näyttivät kantavan hunajaa kaikkiin ilmansuuntiin. Päivät pitkät saatiin siellä kuunnella yhtä mittaista lintujen laulua ja satakielten äänekästä, suloista ja kuin muita lintuja ivailevaa viserrystä. Kirkkaina päivinä ja pilviset päivät olivat todellakin harvinaisia, tuulen tyyntyessä ja auringon painuessa mailleen tuntui siltä kuin pieni tupanen olisi verhoutunut hiljaisuuteen. Kaukaa siintävät himmeän hämäränsiniset vuoret olivat kuin kullalla reunustettuja, mikä vähitellen haihtui valon hämärtyessä. Tänä rauhallisena hetkenä muudan mies kiipesi rotkosta istuutuen tupasen läntisen oven kynnykselle. Tämä yksinäinen lännen ihailija ja hiljaisuuden kuuntelija oli Duane. Ja Tupanen oli sama, jossa jennie kolme vuotta aikaisemmin oli hoitanut hänet takaisin elämään. Erään Sellers-nimisen miehen tappaminen ja niiden olosuhteiden mutkallisuus, mitkä olivat muuttaneet surunäytelmän muistettavaksi kaipaukseksi, olivat aiheuttaneet, elleivät juuri muutosta, niin kuitenkin keskeytyksen Duanen toiminnassa. Hän oli seurannut sellersin jälkiä tappaakseen hänet Jennien luulotelusta ryöstöstä, ajan takaa miestä paljon sen jälkeen kuin hän oli saanut kuulla, että Sellers matkusteli yksinään. Duane halusi nimittäin saada ehdottoman varmuuden Jennien kuolemasta ja epämääräiset huvut, muutamat siellä täällä lausutut sanat ja toteennäyttämättömät kertomukset muodostivat kaiken sen aineiston, minkä perusteella hän uskoi Jennien kuolleen meluin heti toisen vankeutensa alussa. Mutta hän ei tiennyt sitä varmasti. Sellers olisi ehkä voinut ilmaista sen hänelle, ja Duane toivoi voivansa lukea sen hänen silmistään lopussa, ellei hän voisi pakottaa häntä puhumaan. Mutta luoti sattui liian tarkasti, se lukitsi miehen huulet ja jäykisti hänen silmänsä. Tämän kohtauksen jälkeen lepäili Duane kauan aikaa erään ystävänsä karjakartanossa. Mutta parannuttuaan Sellersin hänelle antamasta haavasta hän lähti pari kuormitettua hevosta mukanaan nuesen varrella sijaitsevaan yksinäiseen rotkoon. Sinne hän sitten piiloutui kuukausiksi, tämä tunnontuskien vaivaama mies, uneksia ja näköharhojen uhri. Toimeentuleminen tässä kallioisessa erämaassa oli hyvin työlästä. Mutta työ ja liikunto auttoivat häntä tuntien kuluttamisessa. Hän ei kuitenkaan voinut työskennellä alituisesti, vaikka hänellä olisi työtä ollutkin. Ja silloin laiskoitellessaan ja öisin oli hänen pakko kiemurella mielessään kytevän helvetin liekeissä. Auringonlasku ja hämärätunnit tekivät kaiken levon siedettäväksi. Jennie tuntui vielä oleskelevan täällä kuilun reunalla sijaitsevassa pienessä tupasessa. Mutta se ei tuntunut hänestä siltä kuin tytön henki olisi siellä leijailut. Jos asian laita olisikin ollut niin, olisi hän ollut varma tytön kuolemasta. Hän toivoi Jennien sortuneen toiseen onnettomuuteensa, ja tämä kiihkeä toivo oli syöpynyt hänen mieleensä uskoksi, ellei juuri varmuudeksi. Palatessaan tähän paikkaan silloin vieraillakseen ensi kerran tuvassa hän oli nähnyt kaiken olevan juuri sellaisessa kunnossa kuin heidän lähtiessäänkin ja löytänyt sieltä pienen vaalistuneen nauhan kappaleen, jolla jennie oli tavallisesti sitonut vaalean tukkansa. Ei kukaan harhaileva henkipatto eikä matkustaja ollut sattunut tulemaan tähän yksinäiseen paikkaan, joka vieläkin tuntui duonesta rakkaalta. Tämän jennien jättämän muiston kummallisin piirre perustui sen tuoreuteen vuosikausia kestänyt epäonnistuminen, työ, jännitys ja tappaminen eivät olleet voineet hämärtää sitä eivätkä tukahduttaa ajatusta, millaiseksi kaikki olisi voinut muodostua. Hänen kuvittelukykynsä oli ihmeellinen. Hän voi painaa silmänsä umpeen ja nähdä jennien edessään yhtä selvästi kuin tyttö olisi seisonut siinä ilmielävänä. Tuntikausia hän jatkoi sitä unelmoiden elämästä, mitä hän ei ollut milloinkaan saanut eikä ikinä saisikaan maistaa. Hän näki Jennien solakan, miellyttävän vartalon, tuon vanhan, ruskean, risaisen puvun, joka oli ollut tytön yllä hänen ensi kerran nähdessään tytön Blandin talossa hänen meksikolaisiin sandaaleihin pistetyt pienet jalkansa, hänen työn kovettamat hienot kätensä, hänen pyöreät käsivartensa ja kaarevan kaulansa ja hänen kalpeat, surulliset ja kauniit kasvonsa tuijottavine tummine silmineen. Hän muisti jokaisen tytön häneen luoman katseen, jokaisen tytön hänelle lausuman sanan ja jokaisen hetken, jolloin tyttö oli koskettanut häneen. Hän muisteli hänen kauneuttaan ja suloisuuttaan ja niitä muutamia seikkoja, joiden perusteella hän oli tottunut päättelemään, että tyttö oli nähtävästi rakastanut häntä ja hän totutti itsensä ajattelemaan näitä asioita mieluummin kuin hänen elämäänsä blandin talossa, pakoa hänen kanssaan ja sitten hänen toista vangitsemistaan, koska sellaiset muistot vain aiheuttivat katkeraa hyödytöntä tuskaa. Hänen oli pakko taistella kärsimystä vastaan, koska se oli jäytämäisillään hänen sydämensä olemattomiin. Istuessaan siinä silmät auki hän haaveili vanhasta kodistaan ja harmaatukkaisesta äidistään. Hän oli näkevinään vanhan kotielämänsä, sulostettuna ja täydennettynä rakkailla uusilla kasvoilla ja kasvavalla iloisuudella, menevän menojaan hänen silmiensä edessä hänen ottaessaan siihen osaa sitten välttämättömän jälkivaikutuksen tapahtuessa, katkeran todellisuuden palatessa takaisin, voi hän lähettää maailmaan äänettömän huudon, yhtä terävän, vaikka hiljaisenkin, miesraukka. Ei en näe äitiäni enää milloinkaan, en voi ikinä mennä kotiin enkä milloinkaan luoda kotia itselleni. Olen Duane, yksinäinen susi. Ah, hyvä Jumala, toivoisin tämän jo olevan ohi. Nämä unelmat kiduttavat minua. Mitä onkaan minulla tekemistä äidin, kodin ja vaimon kanssa? Ei kukaan vaaleatukkainen poika eikä tummasilmäinen tyttö tule milloinkaan rakastamaan minua. Olen henkipatto, hylkiö, kuollut hyvälle ja rehelliselle maailmalle. Olen yksinäinen, niin kovin yksinäinen. Parempi olisi olla kylmäverinen roisto tahi pikemmin kuollut. Tulen vielä hulluksi ajatellessani näitä kaikkia asioita mies, mitä onkaan sinulla jäljellä. Vain piilopaikka kuin sudella, yksinäisiä hiljaisia päiviä ja yksinäisiä öitä näköharhoineen. Tahi polkuja ja teitä verisine jälkineen ja sitten hurjaa ratsastusta, unetonta, nälkäistä ratsastusta johonkin kallioluolaan tahi erämaahan. Mikä helvetillinen voima minua ajaneekaan? Miksi en voi lopettaa tätä kaikkea? Mitä on jäljellä? Vain revolverisankarin kirottu lannistumaton luonto elää riippua kiinni tässä surkuteltavassa elämässä pelkäämättä kuolemaa, mutta kuitenkin pitää siitä kiinni kuin lipeä tuhka ja kuolla kuten revolverisankarit harvoin kuolevat saappaitta. Vain olit ensimmäinen, mutta puolestasi on jo aikoja sitten kostettu. Haluaisin vaihtaa osani kanssasi. Ja Sellers, sinä olit viimeinen ja sinunkin puolestasi on kostettu ja te toiset, teidänkin edestänne on kostuttu. Levätkää tyynesti haudoissanne ja antakaa minun olla rauhassa. Mutta he eivät levänneet tyynesti haudoissaan eivätkä antaneet hänelle rauhaa. Joukko aaveita ilmestyi esille pimeän kätköistä ja kokoutuen hänen ympärilleen saattelivat hänet vuoteeseen. Kun Duane oli ratsastanut teitä pitkin kiihkoissaan päästäkseen pakoon tahi etsiessään jotakin, olivat alituinen liikunto, työ ja väsymys suoneet hänelle unta. Mutta piileskellessään päivien kuluessa hän kaipasi vähitellen vähemmän lepoa ja unta. Ja silloin hänen ajatuksensa rupesivat työskentelemään tarmokkaammin. Hänen näköharhansa saivat hänet vähitellen valtoihinsa ja olisivat vihdoin vanginneet hänet kokonaan, ellei hänen unelmissaan olisi ollut suojelevia voimiakin kuinka monesti hän oli sanonutkaan itselleen, olen järkevä mies enkä mikään hullu. Olen vielä täysissä sielunvoimissa. Kaikki tämä on vain mielikuvitusta, luulottelua oman tunnon tuskia. Minulla ei ole mitään työtä, velvollisuuksia, ihanteita eikä toivoa, ja minun mieleni on sen vuoksi synkkä ja kuvitteluja tulvillaan. Ja nämä kuvittelut liittyvät tietysti miehiin, joiden kanssa olen joutunut tekemisiin. En voi unhottaa heitä. He tulevat takaisin luokseni alituisesti ja, kun kidutettu mieleni heikontuu, en ehkä silloin ole oikeutettu sellaiseen mielentilaan, mikä väsyttää ja suo minulle unta. Siten hän päätteli paneutuessaan pitkäkseen mukavassa tupasessaan. Yö oli tähtikirkas rotkojen seinämien yläpuolella, mutta synkkä ja varjoinen niiden välissä. Hyönteiset surisivat, sirkuttivat ja rummuttivat yhtä mittaista epäselvää lauluaan, matalaa ja yksitoikkoista. Hitaasti virtaava vesi lirisi uomassaan pehmeästi kivien yli. Kaukaa rotkosta kuului huukkajan surullista huuhuntaa. Sillä hetkellä, kun Duane paneutui nukkumaan lopettaen siten päivittäiset askareensa, painoivat kaikki nämä seikat häntä kuin jokin autiuden suuri, raskas vaippa mutta todellisuudessa ne eivät lainkaan vahvistaneet yksinäisyyden tunnetta. Eikä hän voinut sen paremmin tukahduttaa ajatuksiaan kuin ojentaa kättänsä koskettaakseen johonkin kylmään, kirkkaaseen tähteen. Hän arvaili, kuinka monta hänen laistaan hylkiötä makaa tämän tähtien täplittämän sametin hienon taivaan alla LPASON ja joen suun välisellä 1500 neliöpenikulman laajuisella alalla villiä erämaata. Koko alue oli autiota ja villiä seutua täynnä henkipattojen piilopaikkoja. Jossakin hän oli kuullut tahi lukenut, että teksasilaiset vartijat kirjoittavat muistiin jokaisen henkipaton nimen ja rikokset, ja että heidän kirjoissaan on jo tuhannen tunnetun henkipaton nimet. Tämä lukumäärä sisälsi kuitenkin tuskin puoltakaan tuosta onnettomasta joukosta, jonka jäsenet oli koottu kaikkialta Yhdysvalloista. Duane oli matkustelu leiristä leiriin, pesästä pesään ja piilopaikasta piilopaikkaan, ja hän tunsi nämä miehet. Useimmat heistä olivat parantumat omia rikollisia, muutamat kostajia, muutamat vääryyttä kärsineitä vaeltajia, mutta silloin tällöin tapasi heidän joukossaan jonkun miehen, joka oli inhimillinen tavallaan, niin rehellinen kuin suinkin ja vielä hyvyydelle altis. Mutta kaikille heille oli yhteistä se, että he olivat henkipattoja, ja tänäkin tähtikirkkaana yönä he nukkuivat tummat kasvottaivasta kohti, toiset joukoissa kuin sudet, toiset taasen yksinään kuin harmaa susi, jolla ei ole toveria. Duonen ajatuksissa se ei vaikuttanut suurtakaan eroa, että enemmistö oli enemmän rikoksien tahraamaa kuin väkijuomien turmelemaa raakaa joukkoa, kykenemätöntä mihinkään hienoon tunteeseen, vain eksyksiin joutuneita villejä koiria. Duane epäili, oliko heidän joukossaan ainoatakaan sellaista, joka ei olisi ymmärtänyt moraalista haaksirikkoaan ja turmelustaan. Hän oli kohdannut säälittäviä raukkoja, puoleksi mielipuolia, jotka olivat tienneet sen. Hän luuli ymmärtävänsä heidän ajatuksensa ja tuntevansa heidän elämänsä totuuden tuon paatuneen henkipaton, raan, tietämättömän ja petomaisen, joka murhaa kuin Bill Black, varastaa vain varastaakseen, Vaatii rahaa voidakseen pelata ja juoda, on aina valmis uhmaten kuolemaan kuin tuo hirvittävä henkipatto Helm, joka huusi mestauslavalla, no antakaa sen nyt leikata. Joukossa oli villejä nuorukaisia, jotka hakivat mainetta ja hurjia seikkailuja. Paimen ja koloisine revolverin perineen ja ylvästelevine hymyineen, että he olivat vartijain merkitsemiä miehiä, pohjoisesta tulleita roistoja, kavaltajia, päärentäjiä, murhaajia, kaikki kalpeakasvoisia, lattearintaisia miehiä, erämaan elintavoille sopimattomia ja sen vuoksi pian kuolevia. Epärehellisiä karjanomistajia, henkipattojen tovereita ja sen tähden kodeistaan karkoitettuja, vanhoja, harmaantuneita. Vääräsäärisiä oikeita rosvoja kaikkien näiden kanssa Duane oli joutunut tekemisiin, oli tarkastellut ja saanut paljon selville, ja samalla kun hän tunsi kuten he tunsivat, näytti hän käsittävän heidän elämänsä pahuuden, kuinka se ennemmin tahi myöhemmin loppuu kamalasti tahi surullisesti niin, että heidän pitää maksaa jonkinlainen maallinen sakko, ellei oman tunnon tuskien. Niin ainakin pelon, ellei pelon, niin tuon kaikille levottomille ahkerille miehille mitä peloittavimman rangaistuksen, tuskien, lihan ja luiden kivun muodossa. Duane tiesi sen, sillä hän oli nähnyt heidän maksavan. Mutta parhaiten ja vielä enemmänkin hän tunsi revolverisankarien sisäisen elämän, tuon valitun, mutta ei silti millään tavalla mitättömän joukon, johon hänkin kuului. Häntä tuomitseva maailma ja muut hänen laisensa miehet sanoivat häntä koneeksi, tappajakoneeksi, jolla oli vain sen verran järkeä, että hän voi seurata, kohdata ja tappaa toisen miehen. Duanelta oli mennyt kolme loppumattoman pitkää vuotta, ennen kuin hän oli oppinut ymmärtämään isäänsä. Hän tiesi epäilemättä sitä ollenkaan, että sellaisilla revolverisankareilla kuin Blandilla, Allovailla ja Sellersillä, miehillä, jotka olivat pahoja eivätkä tunteneet katumusta ja joilla ei ollut mitään henkistä syyttävää nemesistä, oli jotakin kiduttavampaa, ahdistavampaa ja lepoa, unta ja rauhaa karkoittavampaa, nimittäin luonnotonta kuin olemanpelkoa. Duane tiesi sen, sillä hän oli ampunut nuo miehet, hän oli nähnyt tuon nopean, synkän varjon heidän silmissään, tuon aavistuksen, jota ei järki enää voi hallita, ja sitten kaamean varmuuden. Noiden miesten oli täytynyt tuntea todellisia tuskia jokaisessa kohtauksessa jonkun mahdollisen tahivarman vihollisen kanssa, kovempia tuskia kuin luodin aiheuttamasta haavasta. Hekin olivat ahdistettuja, tämän pelon ahdistamia ja jokaisen haudatun uhrin, joka huutaa haudastaan, ettei mikään ole niin välttämätöntä kuin kuolema, joka väijyy jokaisen nurkan takana, piiloutuu jokaiseen varjoon ja lepää syvällä jokaisen revolverin tummassa piipussa. Sellaisilla miehillä ei voi olla ainoatakaan ystävää, eivätkä he voi rakastaa, eivätkä luottaa kenenkään naiseen he tietävät, että heidän ainoa mahdollisuutensa pysyä hengissä perustuu heidän omaan epäluottamukseensa, valppauteensa ja taitavuuteensa, vaikka sellainen toivo raukeneekin ennen pitkää heidän elämänsä luonteen pakosta. He ovat tuominneet itsensä. Mikä muu olisi silloin voinut liikkua heidän mielensä syvyyksissä heidän kääntelehtiessään vuoteellaan tällaisena tähtikirkkaana yönä, jolloin hiljaisuus ja varjot tuntuvat salaperäisiltä, jolloin aika kuluu varmasti ja jolloin synttä tulevaisuus salaisuuksineen lähestyy joka tunti mikä muu kuin helvetti. Mutta duonen mieltä kiduttava helvetti ei ollut ihmis eikä ku pelkoa. Hän olisi ollut iloinen, jos olisi voinut laskea hartioiltaan elämäntaakan edellyttäen, että hän olisi saanut kuolla luonnollisesti. Hän oli usein rukoillut sitä. Mutta hänen liiallisuuteen kehittynyt yliinhimillinen puolustusvaistonsa esti hänet itsemurhasta ja vihollisen luodin odottamisesta. Joskus hiipi hänen mieleensä epämääräinen ja tuskin tietoinen ajatus siitä, että juuri tämä oli tehnyt lounaasta valkoisille miehille asuttavan seudun. Jokainen hänen uhrinsa, yksityinen tahi yhteinen muiden kanssa, palasi hänen luokseen aina, kuten näytti, näinä kidutustunteina kylmästi ja kiikottomasti syyttävänä. He eivät syyttäneet häntä arkuudesta, raukkamaisuudesta, raakuudesta eivätkä murhasta, vaan ainoastaan kuolemasta. Näytti siltä kuin he olisivat tienneet enemmän kuin elämässään ja oppineet ymmärtämään, että elämä on jumalallinen salaperäinen lahja, jota ei saa ottaa. He tunkeilivat hänen ympärillään äänettömästi hälisten ja leijailen sinne tänne sammuneine silmineen. 11. Luku Kun Duane oli ollut lähes kuusi kuukautta nuosen kuilussa, karkoittivat yksinäisyys ja toimettomuus hänet teille hakemaan jotakin muuta yksinäisyydessä piileskelemisen sijaan ja päästämään hänet olemasta ajatusten ruoskan iskujen esineenä. Ja silloin, kun hän ratsasti muiden ihmisten näkyviin, tapahtui hänessä huomattava muutos. Kummallista lämpöä virtasi hänen olentoonsa, hän ikävöi nähdä ihmisten kasvoja ja kuunnella heidän ääntään, miellyttävä mielenliikutus, samalla kertaa sekä surullinen että omituinen järkytti häntä. Mutta se oli vain hänen entisen katkeran, unettoman ja alituisen valppautensa enne. Kun hän piileskeli yksinään viidakoissa, oli hän turvassa kaikilta muilta paitsi syvemmältä paremmalta minältään, mutta paettuaan sieltä ihmisten asuinpaikkoihin kohdisti hän voimansa ja tahtonsa elämänsä suojelemiseen. Mercer oli ensimmäinen kylä, johon hän saapui. Hänellä oli niellä monta ystävää, sillä Mercerin asukkaat olivat mielestään suuressa kiitollisuuden velassa duonelle. Kylän laidassa oli muudan hauta niin pensasten peittämä, että Duane ratsastaessaan sen sivutuskin huomasikaan sen kömpelötekoista ristiä. Hän ei ollut milloinkaan lukenut siinä olevaa kirjoitusta, mutta hän muisteli nyt Hardinia, tuota Blandin entistä liittolaista. Hardin oli monta vuotta vaivannut Mercerissä ja sen ympäristössä asuvia karjanomistajia ja maanviljelijöitä, ja kerran hänelle itselleen vahingoksi oli hän tahi hänen miehensä ryöstäneet ja piesseet erään miehen, joka kerran oli auttanut Duanea suuressa hädässä. Duane kohtasi Hardinin kylän pienellä torilla, sätti häntä kaikilla rajaseudun pilkkanimityksillä, ärsytti hänet vetäisemään revolverinsa esille ja ampui hänet siihen paikkaan. Duane ratsasti erään Jones-nimisen teksasilaisen taloon, joka oli tuntenut hänen isänsä, ja siellä hänet toivotettiin lämpimästi tervetulleeksi. Reellisen käden puristus, ystävän ääni, lasten iloinen sorina, ne, kun eivät pelänneet häntä eivätkä hänen revolveriaan, hyvä terveellinen ruoka ja puhtaat vaatteet muuttivat Duanen hetkiseksi kuin toiseksi mieheksi. Hän oli tietysti hyvin vaitelias. Hänen päästään luvattu palkinto ja hänen taakkansa paino tekivät hänet hiljaiseksi. Mutta hän kuunteli silti kiihkeästi kaikkia uutisia, joita hänelle kerrottiin. Näinä vuosina ollessaan poissa kotoaan ei hän ollut milloinkaan kuullut sanaakaan äidistään eikä enostaan. Ne, jotka olivat hänen todellisia ystäviään rajalla, olisivat viimeksi kaikista ruvenneet kyselemään, kirjoittelemaan tahi ottamaan vastaan kirjeitä, jotka olisivat ehkä voineet johtaa duonen jäljille. Duane jäi koko päiväksi vieraanvaraisen Jonesin kotiin ja, kun ilta alkoi hämärtää, oli hän haluton lähtemään ja taipui kiihkeihin pyyntöihin jäädä sinne yöksi. Ja todellisuudessa saikin hän hyvin harvoin nukkua katon alla. Varhain illalla, kun duane istui kuistissa talon kahden häntä sankarina kunnioittavan pojan kanssa, Palasi Jones postitoimistosta, jonne hän oli pistäytynyt pikimmältään. Hän lähetti pojat muitta mutkitta pois näyttäen olevan äärettömästi kiihdyksissään. Duane, kylässä on vartioita, kuiskasi hän. Ja kaikkialla tiedetään sitä paitsi, että sinä olet täällä. Ratsasti tänne paljon jälkeen auringon nousun. Useat huomasivat tulosi mutta luullakseni täällä ei ole ainoatakaan miestä eikä poikaa, joka tahtoisi ilmiantaa sinut. Naiset sen kuitenkin voivat tehdä, he kun juoruavat, ja nämä vartijat ovat kauniita miehiä, oikeita naisten lumoojia. Mikä komppania se on, kysyi Duane tyynesti. A-komppania, jota kapteeni McNelly, tuo uusi vartija, komentaa. Hän tuli kuuluisaksi sodassa ja ruvettuaan vartijaksi hän on tehnyt ihmeitä. Hän on puhdistanut tuolla etelässä muutamia pahamaineisia paikkoja ja siirtyy nyt vähitellen tänne pohjoiseen päin. Mäknellykö? Olen kuullut puhuttavan hänestä. Kuvailkaa hänet minulle. Hän näyttää hennolta, mutta on hyvin voimakas ja sitkeä. Sileäksi ajeltu leuka, mustat viikset ja tukka. Hän näyttää hyvin vaikutusvaltaiselta. McNelly on hieno mies, Duane, ja hän polveutuukin eräästä hyvästä etelän perheestä. Minusta olisi vastenmielistä, jos hän tulisi etsimään sinua täältä. Duane vaikeni. McNelly on rohkea ja hänen miehensä ovat kaikki kokeneita vartijoita. Jos he vain saavat kuulla sinun oleskelevan täällä, tulevat he sinua hakemaan. McNelly ei ole mikään mestariampuja, mutta hän ei epäröisi täyttää velvollisuuttaan siinäkään tapauksessa, että varmasti menettäisi siinä henkensä. Ja tulos olisi sellainen tässä tapauksessa. Duane, sinun ei pidä saada tavata kapteeni McNellyä. Maineesi on vielä puhdas, vaikka se onkin hirveä. Et ole milloinkaan vielä ampunut ketään vartijaa etkä upseeria, paitsi jonkun roistomaisen sheriffin silloin tällöin kuten esimerkiksi Rod Brownin. Duane ei vieläkään sanonut mitään. Hän ei ajatellut vaaraa, vaan ainoastaan sitä tosiseikkaa, kuinka lyhyiksi hänen näiden ystäviensä luokse tekemiensä vierailuiden täytyi supistua. Olen jo sulvanut eväslaukkusi täyteen ruokaa, jatkoi Jones. Nyt livahdan tieheni satuloimaan hevostasi. Odota sinä täällä. Hän oli tuskin ehtinyt lausua viimeisen sanansa, kun kovalta polulta alkoi kuulua pehmeitä nopeita askelia. Muudan mies kääntyi portista pihaan. Valaistus oli heikko, mutta kuitenkin niin voimakas, että se paljasti tulijan tavattoman pitkäksi mieheksi. Kun hän tuli lähemmäksi, huomattiin hänen kävelevän käsivarret ylhäällä kädet korkealla. Mies hidastutti kulkuaan. Asuuko Burt Jones täällä, kysyi hän hiljaa nopeasti. Kyllä. Minä olen Burt. Kuinka voin palvella teitä? Vastasi Jones. Vieras katseli ympärilleen hiipien varovasti lähemmäksi käsivarret vieläkin ylhäällä. Tiedetään yleisesti, että Buck Duane on täällä. Kapteeni McNelly on leiriytynyt joen rannalle juuri kylän ulkopuolelle. Hän lähetti minut ilmoittamaan, että Duane tulisi sinne illan pimettyä. Vieras kääntyi ja poistui yhtä nopeasti ja kummallisesti kuin oli tullutkin. Koira vieköön. Duane, kuinka sinä käsität tämän, huudahti Jones. Vähän uutta minullekin tämä tällainen, vastasi Duane miettiväisesti. Ensimmäinen tyhmyys, minkä olen kuullut McNellyn milloinkaan tehneen. En voi käsittää tätä ollenkaan. Olisin voinut vaikka vannoa, ettei mäknely tahdo pettää ketään. Hän tuntui minusta rehelliseltä mieheltä, tuikin rehelliseltä. Mutta, hitto vieköön, nyt on hänellä varmaankin petos mielessä. Sillä en voi käsittää tätä muuksikaan. Ehkä kapteeni haluaa vain suoda minulle sopivan tilaisuuden antautumiseen vuodattamatta verta, huomautti Duane kauniisti tehty, jos hän vain tarkoittaa totta. Hän kutsuu sinut leiriinsä illan pimettyä. Siinä on jotakin kummallista, Duane. Mutta Mäknelly on vielä uusi mies täällä. Hän suorittaa mitä omituisimpia tekoja. Ehkä hän alkaa jo ylpistyä liiaksi. Mutta millaiset hänen tarkoituksensa lienevätkin, on hänen läsnäolonsa Mercerin läheisyydessä meille tarpeeksi. Duane, sinun on lähdettävä matkalle ja pistettävä muutamia penikulmia itsesi ja ystävällisen kapteenin väliin ennen päivänkoittoa. Huomenna menen sinne kysymään häneltä, mitä pirua hän hän oikeastaan tarkoittaa. Oliko tuo hänen lähettämänsä viestin tuo ja vartija, kysyi Duane. Olipa tietenkin ja rohkea olikin. Kysytään miestä tulla uhmaamaan sinua näin. Miehellä ei ollut revolveriakaan kummallinen temppu tämä. Mutta et voi luottaa siihen. Lähde vain matkalle. Vähän myöhemmin muudan musta hevonen käärittyi ne jalkoineen ja kantain selässään pitkää tummaa ratsastajaa, joka tirkisti tarkasti jokaiseen varjoisaan kohtaan, ravasi Jonesin talon takana sijaitsevaa niittyä pitkin, kääntyi tielle ja sitten koventain vauhtiaan jätti Merserin äkkiä taakseen. Ratsastettuaan 15 tahi parikymmentä penikulmaa Duane pysähdytti hevosensa eräässä meskuitemetsikössä, laskeutui satulasta ja etsi ympäristöstä pienen ruohoisen aukeaman. Siellä hän sitoi hevosensa pitkään liekaan ja irroittain satulansa pieluksekseen paneutui nukkumaan peittäen itsensä satulahuovalla. Seuraavana aamuna hän lähti jälleen matkalle suunnaten kulkunsa etelää kohti. Muutamina seuraavina päivinä hän käväisi lyhyillä vierailulla useissa matkan varrella sijaitsevissa kylissä. Ja jokaisessa joku erityinen ystävä kertoi hänelle uutisen, joka teki hänet hyvin miettiväiseksi. Joku vartija oli käväisyt huomaamatta näiden ystävien luona jättäen heille seuraavan viestin, sanokaa Buck Duanelle, että hän ratsastaisi kapteeni McNellyn leiriin jolloinkin illan pimettyä. Duane päätteli ja hänen ystävänsä olivat samaa mieltä hänen kanssaan siitä, että uuden vartijapäällikön päätarkoitus nuosen seuduilla oli Buk Duanen vangitseminen tai tappaminen ja että tämä viesti oli yksinkertaisesti vain erikoinen ja ratkaiseva kepponen, minkä uhmaaminen olisi ehkä ollut joidenkin erityisten henkipattojen mieleen. Mutta ei Buk Duanen. Vaikka hänen uteliaisuutensa oli herännytkin, ei se kuitenkaan voinut viekoitella häntä mihinkään uhkarohkeaan tekoon. Hän kääntyi lounaaseen päin ja ratsasti noin sata penikulmaa, kunnes hän jälleen pääsi harvaan asuttuihin seutuihin. Siellä hän ei enää kuullut puhuttavankaan vartioista. Alue oli hyvin hedelmätöntä seutua, jonka läpi hän oli vain kerran ennen ratsastanut, ja se retki oli tullut hänelle kalliiksi, koska hänen oli ollut pakko murtautua ampumalla läpi. Henkipatot eivät sopineet siellä asuvien muutamien karjanomistajien eivätkä heidän paimeniensa kanssa. Hän sai kuulla, että henkipatot ja meksikolaiset rosvot olivat näiden karjanomistajien katkeria vihollisia. Tuntematta polkuja ja teitä Duane oli saapunut tämän seudun keskustaan, vaikka hän oli koko ajan luullut kiertävänsä sitä. Mutta eräästä talosta ammuttu luodikon laukaus, harkittu yritys tappaa hänet, koska häntä ei tunnettu niillä seuduilla, ilmaisi duonelle hänen erehdyksensä, ja kova ratsastus päästäkseen pakoon oli taivuttanut hänet palaamaan entiseen tapaansa, piileskelemään päivisin ja matkustamaan öisin. Hän saapui hyvin vaikeakulkuisille seuduille ja ratsasti kolme päivää pääsemättä pitkältikään eteenpäin, mutta luulen kuitenkin olevansa tulossa turvallisemmille seuduille. Pari kertaa hän tuli laajoille alaville maille, jotka olivat viheriät pajuista, pumpulipuista ja orjantappurapensaista, ja joiden halki jostakin keskeltä virtasi muudan joki, jota hän luuli alemmaksi nueseksi. Eräänä iltana hiipiessään esille muutamasta piilopaikasta, missä hän oli levähdellyt, hän näki tulia jostakin kylästä. Hän koetti kiertää sen vasemmalta, mutta ei voinutkaan, koska tämän alavan maan viidakot ulottuivat melkein kylän laitaan saakka, minkä vuoksi hänen oli pakko kääntyä takaisin ja kiertää se oikealta. Piikkilanka-aidat ja laitumella käyvät hevoset vaikeuttivat tätä niin, että hän vasta puolen yön jälkeen suoriutui siitä. Sitten hän ratsasti kymmenen penikulmaa tahi enemmänkin päivänvalossa ja eteni sen jälkeen varovasti erästä tietä pitkin, joka näytti paljon käytetyltä. Hän sivuutti monta pensaikkoa, joihin hän mielellään olisi piiloutunut päiväksi, ellei olisi ollut veden tarpeessa. Hän olisi kyllä melkein milloin tahansa voinut saada sitä, mutta silloin ei lähteen läheisyydessä ollut viidakkoa eikä meskuitepensaikkoa, joka olisi tarjonnut hänelle suojaa sen vuoksi hänen oli pakko jatkaa matkaansa. Hänen edessään leviävä seutu oli harjanteista. Syvänteissä kasvoi siellä täällä pumpulipuita ja ylemmillä paikoilla jukkaa ja meskuite pensaita. Kun hän saapui erään harjanteen laelle, huomasi hän tien tekevän tiukan mutkan, jonka taakse hän ei voinut nähdä. Hän hidastutti kulkuaan ja oli kääntymäisillään siitä kukkulan juurella keltaisten saviseinämien välissä, kun hänen vireä hevosensa kuuli jotakin mikä pelästytti sen, tahi se säikähti jotakin ja pillastui. Ne muutamat laukat, jotka se ehti ottaa, ennen kuin duonen rautainen käsi pysähdytti sen, riittivät mutkan saavuttamiseksi. Duone näki edessään silmänräpäyksessä aukean maan uudelleen, pienen alempana sijaitsevan laakson leveine, maataline, kallioisine jokineen, taempana sijaitsevine pumpulipumetsikköineen, hänen päin kääntyneine vakavine miesryhmineen ja oksista riippuvine tummine, hervottomine, omituisesti eriskummaisine olentoineen. Näky oli hyvin tavallinen siihen aikaan lounaisteksasissa, vaikka Duane ei ollut milloinkaan ennen joutunut katselemaan sitä niin vastenmielisen läheltä. Muudan käheä ääni huudahti, hitto vieköön, tuolla on vielä muudan vieras ratsastakaa tänne tekemään selkoa itsestänne, huusi toinen. Kädet ylös. Oikein, Jack, älä antaudu minkään sattuman varaan. Merkitse hänet. Nämä huomautukset lausuttiin niin nopeasti kuin ne olisivat olleet samaa puhetta. Duane käänsi juuri hevostaan, kun pyssy pamahti. Luoti sattui hänen vasemman käsivartensa ranteeseen, jonka hän luuli kokonaan murskautuneen, koska hänen oli pakko hellittää ohjakset kädestään. Pelästynyt hevonen lähti laukkaamaan. Toinen luoti vihelsi duonen ohi. Sitten luultavasti suojeli tienmutka hänet varmasta kuolemasta. Hänen nopea juoksijansa kiiti pitkän mäen juurelle kuin tuuli. Hän ei kiiruhtanut katsomaan taakseen, koska hän tiesi, mitä hänellä oli odotettavana siltä taholta. Hänen suurimpana huolenaan sillä hetkellä oli hänen haavoittuneen käsivartensa tarkasteleminen. Hän huomasi luut vahingoittumattomiksi, vaikka haava, jonka pehmeä luoti oli aiheuttanut, olikin tavattoman vaikea. Siitä oikein tulvi verta. Ohjaamatta hevostaan hän kääri huivinsa tiukkaan reikien kohdalta sen ympäri sitoen sen käsin ja hampain kovasti kiinni. Tehtyään sen hän katsoi olkansa yli taakseen. Ratsastajat panivat tomun lentämään kukkulan juurta kiertävällä tiellä ja yhä useampia oli tulossa leikkauksessa, jossa tie kääntyi. Ensimmäinen oli ehkä noin neljännespenikulman päässä ja muut ratsastivat jonossa hänen takanaan. Duanen tarvitsi vain katsahtaa heihin tietääkseen heidän olevan nopeasti ratsastavia kestäviä paimenia maasta, missä kaikki ratsastajat ovat hyviä. Heidän hevosensa eivät siis voineet olla muunlaisia kuin voimakkaita ja nopeita. Ja seutu oli sitä paitsi sellaista, että karjanomistajat olivat sieltä saaneet sietää enemmän kuin tarpeekseen henkipattojen julmuutta ja ahneutta. Duane oli yksinkertaisesti ollut niin onneton, että oli suoraan törmännyt omavaltaiseen rangaistusjoukkoon aikana, jolloin jokainen muukalainen oli vaarassa ja jokainen henkipatto sai panna kaikkensa päästäkseen hengissä pakoon. Hän ei katsonut taakseen enää ennen kuin oli sivuttanut harjanteisen maaperän ja päässyt tasaiselle maalle jälleen. Hän oli hieman jätättänyt takaa ajajiaan. Huomattuaan sen hän koetti säästää hevostaan hidastuttamalla vähän sen kuolettavaa vauhtia. Hänen hevosensa oli mainio, suuri, voimakas ja nopea eläin, mutta sen kestävyyttä ei oltu milloinkaan pantu oikein koetukselle ja se huolestutti duanea. Hänen elämänsä oli sellaista, ettei hän voinut käyttää samaa hevosta pitkää aikaa ja tämä nykyinenkin oli hänelle aivan tuntematon. Duanella oli vain yksi suunnitelma, ainoa mahdollinen tässä tapauksessa, nimittäin ehtiä jokiuomaan, jonka pajukossa hän ehkä voisi eksyttää takaa ajajat jäljiltään. Jos hän vain saisi ratsastaa 15 penikulmaa tahi niille main, pääsisi hän joelle, eikä se ollut mikään toivoton matka millekään hyvälle hevoselle, ellei sitä kovin kannustettaisi. Hetkisen kuluttua hän huomasi, että takaa ajavat paimenet jäivät vähän jälkeen, syystä että he eivät kiihoittaneet hevosiaan. Duanesta tuntui vallan tavattomalta, että sellaiset ratsastajat säästävät hevosiaan. Hän mietti sitä katsoen taakseen monta kertaa nähdäkseen, kannustivatko he ratsujaan. Sitä he eivät tehneet ja tämä tosiseikka oli hyvin hämmentävä. Hän voi tässä kiinnittää huomionsa vain yhteen ainoaan seikkaan, nimittäin siihen, että kun hän itse ratsastaa suoraan tätä tietä, ovat hänen takaa ajajansa tyytyväisiä tarvitsematta kannustaa hevosiaan. Hän alkoi toivoa ja katsella jotakin polkua tahi tietä, joka kääntyisi joko oikealle tahi vasemmalle, mutta sellaista ei ollut. Tien kummallakin puolella oli vain vaikeasti kuljettavaa meskuitepensaiden ja jukkapuiden täplittämää seutua. Duane uskoi, että hänen oli pakko vihdoin turvautua tähän vaivalloiseen kulkuun. Muudan asia oli kuitenkin varma, hänen täytyi kiertää kylä. Joki ainakin oli kylän laidassa ja päästyään vain kerran pajukkoon hän luuli olevansa turvassa. Mutta kaukaa edestäpäin kohoavat tomupilvet lisäsivät hänen levottomuuttaan. Hän katseli sinne jännittynein silmin toivoen näkevänsä jotkut vankkurit tahi joitakin harhailevia nautoja, mutta ei, sillä hetkisen kuluttua hän erotti useita ratsastajia. Hänen takaansa kuuluvat laukaukset ja huudot todistivat, että hänen takaa ajajansakin olivat huomanneet nämä uudet tulokkaat. Molempien ryhmien välillä oli vielä toista penikulmaa, mutta ei tämäkään välimatka voinut estää heitä piakkoin ymmärtämästä toisiaan. Duane odotti vain sen verran, että näki näiden uusien ahdistajien näyttävän nopeita äkillisen toiminnan merkkejä, ja silloin hän mumisten kirouksen kannusti hevosensa tieltä viidakkoon. Hän valitsi oikean puolen, koska joki oli lähempänä sillä taholla. Kaktuksien ja meskuitepensaiden välissä oli avonaisia hiekkaperäisiä kujanteita, ja hän huomasi, että hän sinne tänne poikkeilemisestaan huolimatta pääsi melko nopeasti eteenpäin mutta hänen oli mahdotonta saada selville, missä hänen takaa ajajansa olivat. Hän otaksui heidän liittyvän toisiinsa ensin ja sitten poikkeavan hänen jäljilleen. Voimme sen vuoksi hyvin kuvitella hänen hämmästyksensä ja toivottomuutensa, kun hän saapui pensaikosta suoraan erään matalan kallioisen harjanteen juurelle, jonka yli hevosen oli mahdotonta kiivetä. Hän kääntyi vasemmalle seuraten sen suuntaa. Kiekkaperäinen maa muuttui kovemmaksi tantereeksi, jolla hevosen oli helpompi kulkea. Siellä kasvoi vähemmän meskuitea ja kaktuksia tarjoten paremman tien, mutta vähemmän suojaa. Duane katsoi tarkasti eteensä ja huomasikin hetkisen kuluttua, kuten hän oli odottanutkin liiteleviä tomupilviä ja hevosten tummia hahmoja ne olivat noin puolen penikulman päässä liikkuen viistoon tasangon poikki, mikä seikka todisti ratsastajien hyvin tuntevan seudun ja tietävän pakolaisen vaikeudet. Epäröimättä hetkistäkään Duane kannusti hevosensa täyteen vauhtiin suoraan eteenpäin. Hänen täytyi päästä noiden miesten ohi. Mutta kun se näytti mahdottomalta erään syvän kuilun vuoksi, jonka laidalta hänen oli käännyttävä, alkoi duonen selkää karmia ja hän tunsi itsensä sairaaksi. Oliko tämä nyt kaiken loppu? Henkipaton elämä loppuu aina jotenkin väkivaltaisesti. Hän halusi sitten ratsastaa suoraan takaa-ajajiaan kohti, mutta järki voitti vaiston vaikka hän pakenikin henkensä edestä, oli hänen voimakkain vaistonsa samalla kertaa toivo saada taistella. Hän tiesi, milloin nuo kolme ratsastajaa huomasivat hänet, mutta hetkistä myöhemmin hän kadotti heidät näkyvistään jälleen, kun hän poikkisi meskuite pensaikkoon. Päättäen nyt yrittää takaisin tielle hän kannusti sen vuoksi hevostaan kovasti, koettaen kuitenkin säästää sitä viime syöksyä varten. Kalliot, tiheiköt, kaktukset ja rämeet estivät häntä kulkemasta suoraan, ja niinpä hän joutui melkein eksyksiin, ja olisi lopulta ratsastanut suoraan vihollisiinsa pahki, ellei hyvä onni olisi vienyt häntä kulovalkean polttamalle aukealle paikalle. Täällä hän näki molemmat takaa-ajajien ryhmät, yhden kummullakin puolellaan ja melkein pyssyn kantaman päässä. Niesten kovat huudot ja hänen julmasti raatelevat kannuksensa kiihoittivat hänen hevosensa tuohon vauhtiin, mikä nyt hänelle merkitsi elämää tahi kuolemaa. Eikä duane ollut ennen milloinkaan ratsastanut niin rohkealla, nopealla ja luotettavalla hevosella. Hän näytti voivan sen avulla suoriutua mahdottomimmastakin. Upottavassa hiekassa se oli paljon takaa ajajien hevosia parempi, ja tällä hiekkaperäisellä aukealla maalla Duane pääsi niin paljon edelle, että hän voi säästää ratsuaan hieman sen takana kasvavassa pensaikossa. Kuumissaan ja suunniltaan säikähtyneenä piti hevonen pensaikossakin yllä sellaista vauhtia, että oksat olivat melkein lakaista Duanen pois satulasta. Duane tunsi vapautuvansa jostakin raskaasta ja painostavasta. Hän oli pääsemäisillään edelle. Hevonen oli nopea, tulinen ja kestävä. Duone syöksyi toiseen aukeaan paikkaan, missä kasvoi muutamia puita, ja siellä, juuri hänen tiellään, oli ratsastajia odottamassa pistoolinkantaman päässä. He huusivat ja kannustivat ratsujaan häntä kohti, mutta eivät ampuneet. Duone käänsi hevosensa oikealle. Vain yksi seikka esti häntä pysähtymästä paikalleen ja taistelemasta taistelua loppuun. Hän muisti nuo pumpulipuista riippuvat heilahtelevat hervottomat ruumiit. Nämä karjanomistajat halusivat mieluummin hirttää jokaisen henkipaton kuin tappaa hänet muuten. He antaisivat ehkä hänen ampua kaikki ammuksensa ja sitten vangitsisivat hänet. Hänen kauhunsa hirttämistä vastaan oli niin suuri, ettei sitä voitu verratakaan hänen mestariampujan vaistoonsa suojella itseään. Silloin alkoi kilpailu, tomua pölisyttävä murskaava kilpailu harmaan pensaikon läpi. Duane voi tuskin nähdä mitään, sillä pistävät oksat olivat melkein sokaista hänet. Tuuli humisi hänen korvissaan eikä hän tiennyt enää, kuinka kaukana hänen takaa-ajajansa olivat mutta ne olivat varmasti hyvin lähellä. Ampuivatko ne häntä? Hän kuvitteli kuulevansa laukauksia. Mutta se olikin ehkä vain kuivien oksien risahtelua. Hänen vasen käsivartensa riippui velttona, melkein kelvotonna, ja hän hoiteli ohjaksia oikealla kädellään painautuen matalalle satulannupin varaan. Harmaiden pensaiden vilahteleminen ohi, oksien lyönnit, tuulen humina, kavioiden raskas nopea kapse, hevosen kiivas liikunto, kaikki nämä kilpailivat vaikutelmissaan silmiin virtaavan hiena iheuttaman tuskan, haavan karvastelun ja vatsan kylmän kuvotuksen kanssa. Niihin liittyi vielä hänen tuntemansa synkkä, kiihkeä raivo. Hänen oli pakko paeta, vaikka hän halusikin taistella. Hänen täytyi ponnistaa kaikki tahdonvoimansa voidakseen hillitä itseään, takaa-ajajiaan ja tätä hyödyttömän elämänsä pelastamisyritystään kohtaan tuntemansa katkeran vihan. Äkkiä hän syöksyi meskuitepensa ikosta tielle, joka oli pitkälti aivan autio. Kuinka rajusti hän käänsikään hevosensa sille tuntien kummallista kuumaa iloa? Sitten hän lasketteli menemään sitä pitkin ollen nyt varma siitä, että hän oli muista edellä. Hänen hevosellaan oli vielä voimaa ja vauhtia, vaikka siinä jo näkyikin uupumisen merkkejä. Hetkisen kuluttua katsoi Duane taakseen. Takaa-ajajat hän ei voinut laskeakaan, montako niitä oli kannustivat hevosiaan pysyäkseen hänen kintereillään. Hän ei kiinnittänyt niihin sen enemmän huomiotaan, katsoi vain yhteen purruin hampain eteensä ja vahvistuen vain päätöksessään tehdä heidän aikeensa tyhjiksi. Duane sivuutti muutamia toisistaan erillään sijaitsevia karjakartanolta, joissa hevoset hirnuivat aituuksissa ja miehet uteliaina katselivat hänen kiitämistään ohi. Hän näki erään miehen juoksevan ja tiesi vaistomaisesti miehen aikovan liittyä takaa-ajoon. Duonen hevonen juoksi ja kiiti eteenpäin, ei sanottavasti hitaammin, vaan kuitenkin vailla entistä keveyttään, jännittynein, suonenvedon tapaisin ja nykivin askelin, mikä ilmaisi sen voimien olevan jo melkein lopussa. Nähdessään kylän edessään Duone hämmästyi. Hän oli saapunut sinne aikaisemmin kuin hän oli osannut odottaakaan. Sitten hän huomasi erään seikan, hän oli joutunut piikkilanka-aituuksien keskelle. Koska hän ei uskaltanut kääntyä enää takaisin, jatkoi hän vain matkaansa aikoen ratsastaa kylän läpi. Katsahtaessaan taakseen hän näki takaa ajajien olevan noin puolen penikulman päässä, siis liian kaukana voidakseen hälyttää ketään kyläläistä ajoissa keskeyttämään hänen pakoaan. Kun hän ratsasti ensimmäisten talojen sivu, loppuivat hänen hevosensa voimat ja se alkoi horjahdella. Duane ei luullut sen kestävän niinkään pitkää aikaa, että hän olisi päässyt kylän läpi. Muutaman kaupan edessä seisovat satuloidut hevoset antoivat Duanelle erään aatteen, vanhan kylläkin, mutta sellaisen, minkä hän ennenkin oli saanut onnellisesti läpiajetuksi. Kun hän pysähdytti huohottavan ratsunsa ja hyppäsi maahan, tuli kaupasta pari karjanomistajaa, joista toinen meni erään siroruumiisen tulisen kimon luo. Hän oli juuri nousemaisillaan satulaan, kun hän huomasi duonen, jolloin hän pysähtyi toinen jalka jalustimessa. Duane meni lähemmäksi tarttuen miehen hevosen suutsiin. Hevoseni on hyvin väsynyt, mutta ei vielä kuollut, huohotti hän. Vaihtakaa kanssani. Kyllä, vieras, olen aina valmis kauppoihin, vastasi mies venytellen. Mutta etteköhän sentään hätäile hieman liikaa? Duane katsoi taakseen tielle. Takaa-ajajat olivat juuri saapumaisillaan kylään. Olen Duane, Buk Duane, huusi hän uhkaavasti. Haluatteko vaihtaa? Kiiruhtakaa nyt. Karjanomistaja vetäisi kalveten jalkansa pois jalustimesta ja peräytyi. Haluan varmasti, sanoi hän. Hypäten satulaan Duane iski kannukset Kimon kylkiin. Hevonen korskahti pelosta lähtien juoksemaan. Se oli levännyt nopea ja puoliviili. Duane kiiti karun viime talojen ohi aukealle tasangolle. Mutta tie, joko loppui kylään, tahi lähti jatkumaan sieltä jostakin toisesta kohdasta, sillä hän oli ratsastanut suoraan kentille ja niiltä kallioiseen erämaahan. Päästessään jälleen meskuitepensaikon suojaan hän katsoi taakseen nähden kuusi ratsastajaa pyssyn kantaman päässä ja heidän takanaan vielä toisia. Hänen uusi hevosensa ei ollut vielä lämmennytkään, kun hän saapui muutamalle korkealle hiekkaharjanteelle, jonka juurelta pajukko alkoi. Ja niin kauaksi kuin hän voi nähdä jatkui tämä äärettömän pitkä tasainen kaistalle punertavaa pajukkoa. Kuinka tervetullut se olikaan hänen silmilleen. Hänestä tuntui samalta kuin ahdistetusta sudesta, joka väsyneenä ja raajarikkoisena vihdoinkin pääsee kallioiden alla sijaitsevaan luolaansa. Mutkitellen ristiin rastiin pehmeän rinteen juurelle hän kannusti kimoa lehtien ja oksien muodostamaa lujaa seinämää vastaan, mutta hevonen ei totellutkaan. Siinä ei voitu hukata minuuttiakaan aikaa. Laskeutuen satulasta hän veti itsepäisen hevosen mukanaan tiheikköön. Mutta se olikin kovempaa ja hitaampaa työtä kuin mihin duane uskalsi ryhtyä. Ellei häntä olisi ahdistettu, olisi hän ehkä onnistunut paremmin. Hänen oli sen vuoksi pakko luopua hevosesta seikka, johon ainoastaan tällainen kova ahdinko voi hänet taivuttaa. Sitten hän jatkoi matkaansa nopeasti kapeita kujanteita pitkin. Hän ei ollut päässyt suojaan hetkistäkään liian varhain, sillä hän kuuli takaa-ajajien syöksyvän harjanteen yli äänekkäinä, luottavaisina ja raakoina. Hekin tunkeutuivat pajukkoon. Hei, Sid, täällä on hevosesi, huusi muudan nähtävästi sille miehelle, jonka Duane oli pakottanut vaihtamaan. Jos te mielettömät hurjimukset voisitte tyyntyä hetkiseksi, sanoisin teille jotakin, vastasi muudan ääni harjanteelta. Anna kuulua, Sid. Olemme nyt saaneet hänet kiikkiin, sanoi ensimmäinen puhuja. Ehkä, ja jos olettekin, on edessänne kirotun kuuma paikka, sillä mies on Buk Duane. Tätä selitystä seurasi täydellinen hiljaisuus. Hetkisen kuluttua sen rikkoi irtonaisen soran rapiseminen ja sitten hiljaiset äänet. Hän ei voi päästä joen poikki, sanon sen teille, kantautui duanen korviin. Hän on nyt vangittu viidakkoon. Tunnen ympäristön tarkkaan. Sitten duone puikkilehtiessaan hiljaa ja nopeasti pajukon halki ei kuullut sen enempää takaa ajajistaan. Hän suuntasi kulkunsa suoraan joelle. Tien etsiminen jonkun pajukon läpi oli hänelle hänelle tuttua työtä. Hän oli kuluttanut monta päivää ja yötä saavuttaakseen siinä sellaisen taitavuuden, että sitä olisi voinut intiaanikin kadehtia. Rio Grande lisäjokineen virtaa melkein koko matkan juostessaan Teksasin läpi laajojen, mataloiden, alavien maiden halki, tiheiden pajuviidakkojen välitse. Pumpulipuita, meskuitepensaita, piikkisiä päärynäpuita ja muita kasveja oli pajupensasten välissä, ja yhdessä ne muodostivat sellaisen sotkuisen tiheän viidakon, että kokematon ihminen olisi voinut luulla sitä aivan läpipääsemättömäksi. Ylempää katsottuina näyttivät nämä villit viidakot viheriöiltä ja punertavilta, mutta sisältä ne olivat harmaankeltaiset kuin raitainen seinämä. Siellä oli hyvin vähän teitä ja kujanteita, vain muutamia antiloopin käytäviä ja joskus myskisian, jabalin tahi meksikolaisen villin sian pieniä polkuja. Maaperä oli savea ja tavattoman kuivaa, joskus niin lujaksi kovettunutta, ettei siinä näkynyt mitään jälkiä. Siellä, missä joku pumpulipumetsikkö oli estänyt pajukon levenemisen, oli tavallisesti paksua ruohikkoa ja juurikasvistoa. Pajut olivat lyhyitä solakoita salkoja ja kasvoivat niin tiheässä, että ne melkein koskettivat toisiinsa tuuhean lehvistön muodostaessa paksun katoksen kaiken ylle. Tämän viidakon keskus, jonne duane oli tunkeutunut, oli hiljainen, haaveellinen ja kummallinen paikka sen valaistus oli keskipäivälläkin omituisen hämärä. Kun tuuli liikutteli lehvistöä, tunkeutui pitkiä auringonsädekimppuja viherien katoksen läpi tanssien kuin kultahiutaleet paljaalla maalla. Duane oli aina tuntenut tällaisten paikkojen omituisuuden samalla, kun hän oli ollut herkkä tuolle niiden suojelevalle jollekin, mikä aina oli tuntunut hänestä viidakon myötämielisyydeltä ahdistettuja eläimiä kohtaan. Jokainen haavoittumaton eläin, voimakas ja kekseliäs, oli turvassa päästyään livahtamaan tällaisen villin piilopaikan matalan, risahtelevan, viherien katon suojaan. Jälkien piilottaminen oli siellä helppoa, joustava maa ei kumahdellut astuessa, ja ihmiset voivat hakea siellä toisiaan viikkokausia, sivuttaa toisensa muutaman metrin päässä, aavistamatta sitä milloinkaan. Vain hengissä pysyminen oli vaikeinta, mutta ahdistetut ihmiset ja eläimet hän tulevat toimeen melko vähällä. Duane halusi mennä joen poikki, jos se vain olisi mahdollista, ja sitten pysytellen viidakossa kulkea jokivartta ylöspäin, kunnes pääsisi vieraanvaraisempaan seutuun. Mutta muistaen, mitä miehet olivat sanoneet joesta, hän rupesi epäilemään ylipääsyä. Hän aikoi kuitenkin turvautua jokaiseen tarjolla olevaan mahdollisuuteen saadakseen joen itsensä ja takaa ajajiensa väliin. Sen vuoksi hän jatkoi vain matkaansa. Hänen oli sitä paitsi hoidettava vasenta käsivarttaankin, koska hän tuskin voi sitä enää liikuttaakaan. Turvautuen oikeaan käteensä hän taivutti pajut erilleen toisistaan livahtain sivuittain niiden välitse ja päästen siten melko nopeasti eteenpäin. Siellä oli kapeita kujanteita, uomia, matalalla sijaitsevia reikiä ja eläinten polkuja, joita kaikkia hän käytti hyödykseen juosten, kävellen, ryömien ja kumartuen miten vain päästäkseen eteenpäin. Suoraan kulkeminen ei ollut mitään helppoa, hän onnistui siinä kiinnittämällä huomionsa johonkin auringon valaisemaan runkoon tahi puuhun jossakin kauempana ja saavuttuaan sen luo katsomalla suoraan johonkin toiseen merkkiin. Hänen kulkunsa muuttui tietysti hitaammaksi, sillä kuta kauemmaksi hän pääsi, sitä villimmäksi ja tiheämmäksi viidakko kävi. Moskiittohyttyset alkoivat surista hänen korvissaan, mutta hän jatkoi matkaansa pysähtymättä. Pajujen juurilla tummenevat varjot ilmaisivat hänelle iltapäivän jo pitkälle kuluneen. Hän alkoi jo pelätä kulkeneensa väärälle suunnalle kun vihdoin edestä päin kuultava valonpilkahdus huojensi hänen levottomuuttaan ja tunkeuduttuaan hyvin vaivalloisesti vielä tiheämmän pensaikon läpi hän saapui joen rannalle. Duane näki edessään leveän, matalan ja mutaisen virran vastakkaisella rannalla kasvavine viidakkoineen, joka leveni kummallekin suunnalle kuin viheriänkeltainen valli. Hän huomasi ensi silmäyksellä, että hänen oli hyödytöntä yrittääkään yli tästä paikasta hitaasti virtaava vesi huuhtoi kaikkialla juoksuhiekkamatalikkoja. Joen pohja oli todellisuudessa kokonaan juoksuhiekkaa ja hyvin todennäköistä oli, ettei vettä ollut missään jalkaa paksummalti. Hän ei voinut uida, ei ryömiä eikä työntää pölkkyäkään edellään sen poikki. Jokainen kiinteä kappale, joka vain koskettikaan tuohon sileään keltaiseen hiekkaan, tarttui siihen ja imeytyi upoksiin. Varmistuakseen siitä hän tarttui muutamaan pitkään paaluun ja kurkottaen korkealta törmältä heitti sen jokeen. Petollinen juoksuhiekka näytti olevan pohjatonta siinäkin kohti aivan rannan vieressä. Hän luopui kaikesta toivosta päästä joen yli. Asian laita voi ehkä olla aivan sama sekä myötä että vastavirtaankin päin penikulmittain kummallekin suunnalle. Ennen poistumistaan törmältä hän sitoi hattunsa seipään päähän ja nosti sillä tarpeeksi vettä joesta sammuttaakseen janonsa. Sitten hän perääntyi sellaiselle paikalle, missä harvempi pajukko huojensi kulkua ja käveli vastavirtaan päin, kunnes varjot tummenivat niin mustiksi, ettei hän voinut nähdä enää mitään. Haparoiden käsillään hän etsi niin suuren täplän, että voi paneutua pitkäkseen siihen ja ruveta nukkumaan. Tällä haavaa hän oli yhtä varmassa turvassa kuin jos olisi ollut Rim -rokin takana. Hän oli väsynyt vaikka ei vielä aivan uuvuksissa ja huolimatta käsivartensa tykyttävästä tuskasta hän vaipui heti uneen. 12. luku. Duane heräsi yöllä johonkin aikaan. Hiljaisuus, melkein niin paksu ja raskas kuin se olisi ollut ainetta, oli kietonut mustan viidakon vaippaansa. Hän ei voinut nähdä ainoatakaan tähteä, ei oksaa, ei puurunkoa eikä edes kättään, vaikka olisi kohottanut sen aivan silmiensä eteen. Hän makasi vain paikoillaan odottaen ja kuunnellen olen varma siitä, että joku tavaton ääni oli herättänyt hänet. Erämaan öiden tavalliset äänet eivät häirinneet milloinkaan hänen untaan. Hänen aistinsa olivat harjaantuneet yhtä ihmeellisen teräviksi kuin vanhojen pakolaisten ja ahdistettujen eläimienkin. Hitaan tuulen pitkä puuska humisi pajukossa ja hiljeni jokin hiipivä, pehmeäjalkainen eläin juoksi hänen sivuitseen pimeässä, kuivat lehdet kahisivat ja kettu haukahteli ikävissään jossakin kauempana. Mutta ei mikään näistä äänistä ollut keskeyttänyt hänen lepoaan. Äkkiä rikkoi hiljaisuuden pistävästi verikoiran haukunta. Duane nousi nopeasti istualleen kauhun karmiessa hänen ytimiään. Liike muistutti häntä hänen haavoittuneesta käsivarrestaan. Sitten kuului toisten koirien hiljaisempaa haukuntaa kauempaa. Äänettömyys ympäröi hänet jälleen, mutta hänen epäluulojensa vuoksi painostavampi ja uhkaavampi kuin äsken. Verikoiria oli usutettu hänen jäljilleen, eikä niiden johtaja ollut enää kaukanakaan. Duane oli käsitellyt verikoiria koko elämänsä ajan ja tiesi, että jos lauma ympäröisi hänet tässä läpitunkemattomassa pimeydessä, voisi hän ehkä pitää puoliaan sitä vastaan tahi joutua sen saaliiksi kuin susien raatelema uroshirvi. Nousten seisoalleen ja valmistautuen pakenemaan niin hyvin kuin suinkin hän odotti saadakseen varmasti selville suunnan, mihin hänen oli lähdettävä. Koirien johtaja rupesi haukkumaan jälleen syvästi, kumeasti ja kaikuvasti, mikä merkityksellisessä voimassaan kuulosti kummalliselta, tuhoainustavalta ja kauhealta. Se puristi kylmän hien duonen ruumiin jokaisesta huokosesta. Hän kääntyi siihen selin ja terve käsi ojennettuna tunnustellakseen pajuja, hän hapuili eteenpäin. Koska hän ei mitenkään voinut löytää kapeita kujanteita, oli hänen pakko liukua, tunkeutua ja hyökätä taipuvien varsien välitse. Kulkiessaan hän aiheutti sellaisen melun, ettei hän enää kuullut koirien haukuntaa. Hän ei toivonutkaan voivansa voittaa niitä viekkaudessa ja aikoi sen vuoksi kiivetä ensimmäiseen pumpulipuuhun, johon sattuisi törmäämään sokealla pakomatkallaan. Mutta näytti aivan siltä kuin hän ei milloinkaan onnistuisikaan kohtaamaan sellaista. Usein hän kaatuikin joskus aivan pitkäkseen, joskus pajukon varaan. Ja se teki tämän työn vielä vaikeammaksi, että hän voi vain yhdellä kädellä raottaa toisiinsa takertuneita vesoja, jolloin hänen jalkansa usein tarttui tahi sotkeutui johonkin kapeaan haarukkaan pysähdyttäen hänet. Hänen oli pakko ponnistella toivottomasti. Tuntui aivan siltä kuin pajut olisivat olleet nyrkkiin puristuvia käsiä hänen vihollisiaan, jotka koettivat vihamielisesti estää hänen etenemistään. Terävät piikit repivät hänen vaatteensa ja hänen ihoonsa tuli monta naarmua mutta hän jatkoi yhä matkaansa hirveän itsepäisesti, kunnes hän törmäsi kovasti erääseen pumpulipuuhun. Hän nojautui siihen lepäämään, tuntien olevansa melkein niin lopussa kuin joskus ennenkin, märkänä hiestä, kädet täynnä karvastelevia naarmuja, rinta kiivaasti kohoillen ja sääret täynnä kirveleviä ruhjevammoja. Nojautuessaan siinä huahtaakseen hän kuunteli takaa ajavien koirien haukuntaa. Mutta niiden ääntä ei pitkään aikaan ollenkaan kuulunutkaan. Tämä ei kuitenkaan kyennyt herättämään hänessä minkäänlaista toivoa. Toiset verikoirat haukkuvat seuratessaan jälkiä, mutta toiset laukkaavat haukkumaattakin. Edelliset ovat arvokkaampia omistajalleen ja jälkimmäiset vaarallisempia pakolaiselle. Hetkisen kuluttua duanen korvat täyttyivät oikeasta ikuvasta lyhyen haukunnan kuorosta. Lauma oli saapunut paikalle, missä hän oli nukkunut, ja ja nyt olivat jäljet tuoreita. Olen tyytyväinen siitä, että koirat pian saavuttaisivat hänet, Duane alkoi kiivetä pumpulipuuhun, mikä hänen tilassaan kävi melko vaikeasti. Puu sattui olemaan tavattoman suuri, noin 15 jalan korkeudella maasta sijaitsevine haaroineen ja sitä seuraavine järjestyksessä sijaitsevine oksineen. Duane kiipesi, kunnes pääsi ympäröivän pimeysvyöhykkeen yläpuolelle. Viidakko oli verhoutunut vaaleaan, harmaaseen sumuun ja sen läpi kuulsi jono himmeitä tulia. Duane päätteli niiden olevan harjanteelle sytytettyjä nuotioita, joiden tarkoitus oli vaikeuttaa hänen pakoaan sille suunnalle. Ja toisellakin suunnalla, hänen arvelunsa mukaan pohjoisessa, luuli hän näkevänsä enemmän tulia, mutta koska sumu oli hyvin sakeaa, ei hän tiennyt varmasti. Istuessaan siinä miettimässä asiaa kuunnellen samalla koirien haukuntaa hän huomasi sumun eräällä suunnalla hälvenevän. Hän otaksui idän olevan siellä päin ja aamun siis piakkoin koittavan. Saatuaan varmuuden siitä hän laskeutui puun alimmalle oksalle. Hänen tilanteensa nyt, vaikka se vielä olikin kriittinen, ei näyttänyt enää niin toivottomalta kuin ennen. Koirat piirittäisivät hänet varmaankin kohdakkoin, jolloin hän ampuisi tahi ajaisi ne pakoon. Että joku mies olisi seurannut laukkaavia koiria Viidakon halkiyön pimeydessä, oli kaikkien mahdollisuuksien ulkopuolella. Duane oli enemmän huolissaan Viidakon laidoille sytytettyjen nuotioiden vuoksi. Hän oli päässyt siihen käsitykseen erään takaa ajajansa sanoista, että viidakko oli jonkinlainen pyydys alkaen uskoa, ettei sieltä voida päästä pois muuta kuin yhtä tietä, nimittäin sitä harjannetta pitkin, jonka yli hän oli sinne tullut ja jonka lailla takaa ajajat nähtävästi olivat koko yön polttaneet nuotioita. Tämän seikan pitemmän punnitsemisen keskeyttivät kuitenkin pajujen risahtelu ja käpälien nopea kopina. Duonen alapuolella oli kaikki harmaan sumun peitossa. Hän ei voinut nähdä maata eikä mitään muuta esinettä kuin puun tumman rungon. Mutta hän ei tarvinnutkaan silmiään tietääkseen hetken, milloin lauma tuli puun luo. Pajujen kovasti rapistessa saapuivat koirat puun juurelle ja sitten syntyi siinä hirmuinen meteli, mikä voitti pensaiden rapinan ja suurien käpälien kopinan. Duanen takaa ajajat kaukana etelässä kuulivat sen varmaankin ymmärtäen sen tarkoituksen. Ja päivän koittaessa, niin, ehkäpä jo ennenkin, he oikaisisivat viidakon poikki noiden koirien haukunnan opastamina, jotka olivat ajaneet saalinsa puuhun. Mutta Duane voi jo muutamien hetkien kuluttua erottaa koirien himmeät ruumiit harmaasta hämärästä huolimatta. Hän odotti kuitenkin vielä, sillä hänellä oli vähän ammuksia ja hän tiesi entuudestaan, kuinka verikoiria oli kohdeltava. Hämärä vaaleni vähitellen ja vihdoin voi duonen nähdä koirat tarpeeksi hyvin tarkoituksensa toteuttamiseksi. Hänen ensimmäinen laukauksensa tappoi lauman suuren johtajan. Sitten hän haavoitti monta muuta tarkasti ampumillaan luodeilla. Se lopetti haukkumisen ja koirat alkoivat ulvoa kimakasti. Vihdoin lähti koko lauma pakoon peloissaan ja sen kulkema suunta voitiin helposti määritellä sen haavoittuneiden jäsenten ulvonnan perusteella. Duane latasi revolverinsa uudelleen ja saatuaan varmuuden siitä, että kaikki koirat olivat paenneet, hän laskeutui maahan lähtien kulkemaan nopeasti pohjoiseen päin. Nouseva aurinko oli jo hajoittanut sumun, kun Duane pysähtyi ensi kerran muutamia penikulmia pohjoisempana sitä paikkaa, missä hän oli odottanut koiria. Eräs jyrkkä kallioinen mäki, joka kohosi kohti suoraan taivasta kohti pajukon laidasta, esti matkan jatkamisen sinnepäin. Hän lähti kiertämään mäen juurta, missä kulku oli melko helppoa, jokea kohti. Päästyään vihdoin sen päähän hän huomasi, ettei hän viidakon siitä nurkkauksesta voinut mitenkään päästä pakoon. Ponnistelen kovasti ja antautuen suureen vaaraan käsivartensa suurista tuskista huolimatta hän onnistui pääsemään sellaiselle paikalle, että voi täyttää hattunsa vedellä. Sammutettuaan janonsa hän tarkasti haavansa. Se oli veri ja likamöykkyjen peittämä. Kun hän oli pessyt sen, näki hän käsivarren tulehtuneen ja ajettuneen luodin reijän ympäriltä. Hän hautoi sitä ja tunsi raittiin veden lieventävän tuskia. Sitten hän sitoi sen niin hyvin kuin voi pannen sen silmukkaan kaulaansa. Se lievensi loukkautuneen jäsenen tuskia pitäen sen rauhallisessa ja levollisessa asennossa, jossa sillä oli tilaisuus ruveta paranemaan. Poistuessaan joen rannalta duane tunsi virkistyneensä. Väsymys olikin hänelle melkein tuntematon käsite suurten voimiensa ja kestävyytensä vuoksi mutta käveleminen yötä päivää oli niin outoa hänelle kuin jollekin toisellekin lounaan ratsastajalle, ja hän alkoi tuntea sen jäsenissään. Palatessaan takaisin hän saapui paikalle, missä hän äkkiä oli törmännyt mäkeen, ja siellä hän päätti lähteä seuraamaan sen juurta toiselle suunnalle, kunnes löytäisi pakotien tahihuomaisi sellaisten ponnistusten hyödyttömyyden. Hänen matkansa edistyi nopeasti, vaikka hän pysähtyikin silloin tällöin kuuntelemaan. Hän kuunteli kyllä muutenkin aina, ja hänen silmänsä vilkuilivat kaikille suunnille. Tämä valppaus oli tullut niin hänen toiseksi luonteekseen, ettei hän laiminlyönyt sitä milloinkaan muulloin miettiessään synkkää ja kohtalokasta tilannetta kuin ollessaan aivan varma turvallisuudestaan. Sellainen valppaus ja miettiminen panivat ajan kiitämään nopeasti. Puolen päivän tienoissa hän oli kiertänyt viidakon tekemän laajan ympyrän ja voi kääntyä etelään päin. Harjanne oli muuttunut korkeasta vuorisesta mäestä matalaksi kallioiseksi raja-aidaksi, mutta se oli vieläkin niin jyrkkä ja louhikkoinen, ettei siinä ollut mitään sellaista halkeamaa eikä rinnettä, joita pitkin sen laille olisi voitu nopeasti kiivetä. Hän jatkoi kuitenkin matkaansa tullen sitä varovaisemmaksi, Kuta lähemmäksi hän pääsi vaarallista aluetta ja huomaten, että hänen lähestyessään jokea tältä suunnalta oli pakko tunkeutua syvemmälle pajukkoon. Iltapäivällä hän saapui erääseen kohtaan, mistä hän näki miehiä kävelemässä edestakaisin harjanteella. Hän ymmärsi vartioittujen paikkojen olevan sellaisia, että hän ehkä niiden kautta voi paeta. Hän suuntasi kulkunsa noita miehiä kohti lähestyen sadan askeleen päähän harjaanteesta, jolla he olivat. Siellä oli monta miestä ja poikaa, kaikki asestettuja ja teksasilaisten tapaan laiskoittelevia. Katsoessaan taivaanrannalle Duane näki toisia tummia pilkkuja harjanteen lailla ja otaksui niiden olevan jonkun toisen pakotien suulle asetettuja vartioita. Luultavasti olivat kaikki seurun käyttökelpoiset miehet toimessa, koska sellainen työ on teksasilaisista hyvin mieluista. Duane muisti olleensa samanlaisessa toimessa monta kertaa eri tilaisuuksissa. Hän katseli oksien välitse tutkistellen maanlaatua. Harjanteelle voitiin kiivetä monen sadan metrin pituiselta alalta. Sitten hän kiinnitti huomionsa vartioihin. Heillä oli luodikot ja sen vuoksi oli turhaa koettaakaan päästä heidän sivuitseen päivän valossa. Mutta hän otaksui yrityksen ehkä yöllä onnistuvan ja oli jo päättämäisillään piiloutua sinne pimeään asti ja sitten koettaa, kun erään koiran äkäinen haukunta ilmaisi hänet harjanteella seisoville vahdeille. Koira oli varmaankin viety sinne siinä tarkoituksessa, että se hätyyttäisi miehet, ja se oli ripeän uskollinen tehtävälleen. Duane näki miesten juoksevan toistensa luo puhelevan kiihkeästi ja tuijottavan viidakkoon, mistä Duane ymmärsi että hänen oli hiivittävä tiehensä pajukon suojassa. Hän ei aiheuttanut minkäänlaista melua ja oli varma, ettei häntä huomattu. Hän kuuli kuitenkin huutoja ja sitten luodikkojen pamahduksia, jolloin kuulat alkoivat vinkua ja viheltää lehvistön läpi. Päivä oli niin kuuma ja tyyni, että Duane tiesi varsien latvojen vapisevan ja vapisuttavan muitakin silloin, kun hän sattui niihin koskettamaan kuinka lievästi tahansa. Siitä olivat vahdit saaneet selville hänen olinpaikkansa. Kerran vihelsi luoti aivan hänen ohitseen ja toinen sattui maahan hänen eteensä. Tämä ampuminen raivostutti Duanea. Hänen oli pakko paeta noita miehiä ja hän vihasi itseään ja heitä sen vuoksi. Aina sellaisten hetkien aiheuttamassa raivossa hän halusi antaa laukauksen laukauksesta. Mutta nyt hän pujotteli he pajujen välitse ja vihdoin lakkasivat pyssytkin paukkumasta. Hän kääntyi vasemmalle jälleen seuraten kallioista estettä ja jatkaen matkaansa arvaillen, mitä seuraava penikulma toisi mukanaan. Se toikin jotakin pahempaa, sillä tarkkanäköiset vartijat huomasivat hänet ja tulinen yhteislaukaus pakotti hänet juoksemaan henkensä edestä, jolloin hän sai kiittää onneaan, että pääsi pakoon vain luodin musertamin olkapäin. Myöhemmin päivällä, lannistumatta vieläkään, hän käänsi jälleen harjanetta kohti huomaten, että kuta lähemmäksi hän tuli sitä paikkaa, mistä hän oli pujahtanut viidakkoon, sitä suurempaan vaaraan hän joutui. Hyökkääminen päivällä tuolle tielle rakennettua murrosta vastaan olisi kohtalokasta. Hän odotti sen tähden yötä ja kun nuotioiden tuli oli hieman himmentynyt, koetti hän ryömiä esille viidakosta. Hän onnistui pääsemään harjanteen juurelle jonkinlaisen töyryn laitaan ja aikoi jo varovasti ryömiä sen laille pensaiden varjossa, kun muudan koira jälleen ilmaisi hänen asemansa. Pajukkoon palaaminen oli niin vaarallista, ettei hän milloinkaan ollut ollut pahemmassa pinteessä, ja kun hän oli toteuttanut sen kuten hänestä tuntui satojen pyssyjen paukkuessa, tunsi hän sallimuksen häntä todellakin suojelleen. Tällä kertaa seurasivat miehet häntä hyvän matkaa viidakkoon ja lyijyluotien viheltämistä pajukon läpi kuului kaikkialta hänen ympäriltään. Kun takaajon aiheuttama melu oli lakannut, istuutui Duane pimeään miettimään paria seikkaa, koettaisiko hän vielä päästä pakoon vai ryhtyisikö hän odottamaan sopivampaa tilaisuutta. Mutta hän ei näyttänyt voivan päättää mitään. Hänen järkensä sanoi hänelle, että jokainen tunti vähensi hänen pakomahdollisuuksiaan. Hänellä oli vähän mahdollisuuksia kaikissa tapauksissa, ja sehän se juuri tekikin toisen kokeen niin toivottoman vaikeaksi. Eikä kuitenkaan voida sanoa, että elämänrakkaus olisi pidättänyt häntä. Sellainen hetki koittaisi kyllä kerran ennemmin tai myöhemmin, jolloin hänen päätöksensä kypsyisi tästä mielenliikutusten ja ajatusten kaauksesta huolimatta. Mutta tuo hetki ei ollut vielä tullut. Kun hän oli ollut tarpeeksi kauan paikallaan tyyntyäkseen ja huohtaakseen juoksustaan, huomasi hän olevansa väsyksissä. Hän paneutui pitkäkseen lepäämään, mutta moskiittohyönteisten sankat parvet estivät hänet nukkumasta. Tämä viidakon nurkkaus oli matalaa maata ja niin lähellä jokea, että noiden verenimijöiden oli siinä helppo sikiintyä. Ne vihelsivät, surisivat ja vinkuivat hänen ympärillään yhä suuremmissa parvissa. Hän hautasi päänsä ja kätensä takkinsa laskoksiin ja makasi kärsivällisenä paikallaan. Yö öö oli hyvin pitkä ja tukala. Aamulla hän oli vielä ruumiillisesti terve, mutta peloittavassa mielentilassa. Hän kiiruhti aluksi joelle. Nälän vaatimukset hän voi kyllä kestää, mutta janon sammuttaminen oli välttämätöntä. Hänen haavansa aiheutti kuumetta ja sen vuoksi hän olikin tavallista janoisempi ja hikinen. Jälleen hän tunsi virkistyvänsä. Sinä aamuna hänen oli hyvin vaikeata hillitä haluaan koettaa päästä joen poikki. Jos hän vain olisi löytänyt kevyen tukin, olisi hän ehkä sen avulla voinut kahlata matalan veden ja juoksuhiekkamatalikkojen poikki. Mutta ei vielä. Hän lähti jälleen väsyneenä itsepäisesti kävelemään harjannetta kohti. Koko sen päivän ja seuraavan yön ja koko seuraavan päivän ja yön hän hiipi kuin ahdistettu villijoelta harjanteelle ja takaisin, ja jokainen tunti vahvisti vain sitä katkeraa varmuutta, että hän oli joutunut satimeen. Hän ei enää laskenut päiviä eikä tapahtumia, sillä tilanne alkoi tuntua hänestä jo niin tukalalta. Vihdoin koitti sellainenkin hetki, jolloin hän takaa-ajajat kintereillään livisti mitä tiheimpään pajukkoon, viidakon eteläisimmässä laidassa luulen viimeisen vastarintansa hetken koittaneen. Kumpa vain nuo inhimilliset verikoirat piirittäisivät hänet nopeasti. Kumpa vain hän saisi taistella viimeisen katkeran taistelunsa ja päästä sitten kaikesta. Mutta nämä metsästäjät varoivat omaa nahkaansa, vaikka he halusivatkin kiihkeästi saada hänet käsiinsä. He panivat vähän vaaralle alttiiksi, sillä hän hän oli heidän laatimassaan satimessa. Oli sen päivän keskipäivä, niin kuuma, tomuinen ja painostava, että se ennusti myrskyä. Duone ryömi kuin käärme tiheikön keskellä sijaitsevaan pimeään aukeamaan jääden siihen liikkumatona lepäämään. Miehet olivat eristäneet hänet harjanteesta ja joesta ja piirittivät häntä nähtävästi kaikilta muiltakin suunnilta. Mutta hän kuuli ääniä vain vasemmalta puoleltaan ja edestään. Ja vaikka hänen tietään joelle ei olisi katkaistukaan, oli se melkein aivan sama. Tulkaa tänne, miehet, huusi muuden vahti harjanteelta. Hän on nyt vihdoin joutunut satimeen, huusi toinen. Teidän ei tarvitse olla siitä niinkään varmat. Olemme otaksuneet samaa useammasti kuin kerran, kiusasi kolmas. Näin hänet varmasti. Mutta jos se olikin antilooppi. Bill löysi kuitenkin aivan tuoreet jäljet ja verisiä pajunoksia. Jos hän on saanut luodin siipeensä, ei meidän tarvitse kiiruhtaa. Olkaa hiljaa siellä, pojat, huudettiin käskevästi kauempaa harjanteelta. Hillitkää mielenne. Olette kaikki tulemaisillanne tyhmiksi tällaisen pitkän jahdin lopussa. Aivan oikein, Eversti. Pitäkää heidät vain kurissa. Mikään ei ole varmempaa kuin että joku meistä saa lyijyä nahkaansa hyvin pian. Hän hyökkää pian kimppuumme. Ympäröikäämme tämä nurkka ja näännyttäkäämme hänet nälkään. Pistäkäämme viidakko tuleen. Kuinka selvästi kaikki tämä puhe kantautuikaan duonen korviin. Siinä hän luuli kuulevansa tuomionsa. Tällainen oli siis tuo loppu, jota hän aina oli odottanut ja joka oli ollut saavuttamaisillaan hänet ennenkin, muita ei milloinkaan tähän tapaan. Jumalan nimessä, kuiskasi hän, minulla ei ole enää muuta neuvoa kuin mennä heitä vastaan. Hänessä piilevä taisteleva ja tappava vaisto kiihoitti häntä siihen ja sillä oli tällä hetkellä melkein yliinhimillinen voima. Jos hänen kerran täytyi kuolla, oli se ainoa sopiva tapa hänelle mitä muuta voitaisiin odottaakaan Buck Duanelta. Hän nousi polvilleen vetäisten revolverinsa esille. Ajettuneeseen ja melkein kelvottomaan käteensä hän latoi jäljellä olevat ammuksensa. Hän aikoi ryömiä äänettömästi pajukon laitaa, hyökätä äkkiä takaa ajajien kimppuun ja tappaa niin kauan kuin sydän vain löi. Noilla miehillä oli kaikilla luodikot. Taistelu loppuisi lyhyen mutta sellaista ampujaa ei ollut olemassakaan maailmassa, joka olisi voinut kääntää tällaisen taistelun kaikki varjopuolet häntä vastaan. Hyökkäämällä heidän kimppuunsa äkkiä hän voi tappaa miehen jokaisella revolverinsa laukauksella. Niin Duane päätteli. Hän toivoi voivansa suhtautua tyynesti kohtaloonsa ja kohdata loppunsa. Mutta kun hän koetti lähteä eteenpäin, pidätti jokin hänet. Hän koetti pakottaa itseään, mutta ei voinut sittenkään liikkua mihinkään. Hänen tahtoaan kohdannut vastustus oli yhtä voittamaton kuin hänen ruumiillisesti oli ollut mahdotonta kiivetä harjanteelle. Hän peräytyi hitaasti, kyyristyi matalaksi ja paneutui pitkäkseen. Tuo julma ja aavemainen arvokkaisuus, mitä hän oli tuntenut hetkinen sitten, haihtui hänestä olemattomiin, ja hän makasi siinä sullaan luopuen itsekunnioituksen viime hituisestakin. Hän arvaili, pelkäsikö hän. Oliko hän viimeinen duaneista, joutunut sellaiseen tilanteeseen, että hän pelkäsi? Ei. Hän ei ollut milloinkaan hurjan elämänsä aikana halunnut niin kiikkeästi mennä vastustajiaan vastaan kuin nyt. Pelko ei siis pidättänyt häntä. Hän vihasi tätä piileskelemistä, tätä iankaikkista valppautta, tätä toivotonta elämää. Tilanteen kirottu näennäinen mahdottomuus oli juuri siinä, että jos hän menee kohtaamaan noita miehiä, on hänen tuomionsa aivan varma. Mutta jos hän pysyttelee piilossaan, on olemassa mahdollisuus, hyvin pieni tosin, että hän vielä voi jäädä henkiin. Nämä takaa-ajajat, vaikka he olivatkin itsepäisiä ja peräänantamattomia, pelkäsivät häntä sanomattomasti. Hänen maineensa teki heistä raukkoja. Duonen terävyys ilmaisi hänelle, että synkimmällä ja vaarallisimmalla hetkelläkin hänellä oli mahdollisuutensa. Ja hänen verensä, hänen isänsä luonne, hänen henkipattovuotensa ja hänen etsimättömän ja vihatun uransa suoma ylpeys, tuo nimetön ja kuvaamaton jokin hänessä pakotti hänet hyväksymään tämän pienen mahdollisuuden. Odottaminen muuttui silloin ruumiilliseksi ja sielulliseksi tuskaksi. Hän makasi siinä suullaan kuumassa auringonpaisteessa janoon kuolemaisillaan, vaikeasti hengittäen, hikoilen ja vuodattaen vertaan hänen hoitamaton haavansa karvasteli kuin hänen lihaansa olisi pistelty tulikuumalla raudalla. Hänen moskiittohyönteisten ja kärpästen alituisesti uudistuvien hyökkäysten rakkuloittama ja ajettuttama naamansa näytti toista vertaa tavallista suuremmalta ja sitä kirveli ja pisteli. Toiselta puolen ahdistivat häntä siis tällaiset ruumiilliset tuskat, toiselta taasen tuo vanha helvetti hänen mielessään tämän pulman hirveästi suurentamana. Tuntui aivan siltä kuin hänen ajatuksensa ja kuvittelukykynsä eivät olisi milloinkaan työskennelleet näin nopeasti. Jos kuolema saavuttaisi hänet hetkisen kuluttua, niin kuinka se tulisi? Saisiko hän kunniallisen hautauksen vai jätettäisiinkö hänet meksikolaisten sikojen ja arosusien saaliiksi? Saisivatko hänen omaisensa milloinkaan tietää, missä hän oli kaatunut? Kuinka kurja ja surkuteltava hänen tilansa olikaan? pitää kiinni tuomitusta elämästään oli hänen puoleltaan enää vain raukkamaisuutta ja luonnottomuutta. Sitten hänen sydämessään kumpuileva, tuo noita hänen jälkiään seuraavia miehiä kohtaan tuntemansa helvetillinen viha oli kuin ruoska. Hän ei tuntenut olevansa enää ihminenkään, vaan oli alentunut joksikin eläimeksi, joka osasi ajatella. Hänen sydämensä jyskytti, hänen valtimonsa löi, hänen rintansa kohoili, ja koko hänen sisäinen jännityksensä tuntui jyrähtelevän hänen korvissaan. Hän sai nyt tuntea, millaista luolinsa paineiden raajarikkoisten nälkiintyneiden ja ahdistettujen susien surullinen elämä oli. Vain hänen kohtalonsa oli äärettömästi paljon hirveämpi, koska hänellä oli tarpeeksi järkeä ymmärtääkseen Tukalan tilanteensa ja samankaltaisuutensa yksinäisen suden kanssa, joka verisin torahampain, likomärkänä, muristen ja leimuavin silmin ryhtyy vaistomaisesti viime puolustukseensa. Mutta Duanen ajatusten luomaa pelkoakin voimakkaampi oli se vahtiva kuunteleva jännitys tuo niin voimakas tunne, että se pani hänet tuntemaan vaikutelmia, joista hän sai kiittää vain mielikuvitustaan. Hän kuuli hiipiviä olemattomia askelia ja näki tummia liikkuvia olentoja, jotka olivat vain lehviä. Satakin kertaa aikoessaan juuri painaa liipaisinta hän huomasi erehdyksensä. Etäisyydestä kuului kuitenkin askelia, pajukon risahtelua ja muitakin oikeita ääniä, mutta Duane ei kyennyt erottamaan niitä vääristä. Oli sellaisiakin hetkiä, jolloin Duane luuli kiihtyvän tuulen pajukon kujanteissa humisevia kuumia puuskia lähestyväksi armeijaksi. Tämä hänen aistiensa jännitys aiheutti vihdoin vastava ikutuksen, mikä itsessään oli kuin nykkäystä. Hän näki paksujen hitaasti suurenevien pilvien pimittävän auringon. Myrsky näytti olevan tulossa. Kuinka hitaasti se lähestyi ikään. Ilma oli kuin kuumaa höyryä. Jos sattuisi tulemaan tuollainen synkkä kova myrsky, jotka ovat yhteisiä vaikkakin harvinaisia näille seuduille, ruuli duone voivansa ehkä livahtaa tiehensä tuulen ja sateen raivotessa. Toivo, jota ei mikään näyttänyt voivan sammuttaa hänessä, alkoi elpyä jälleen. Hän tervehti sitä sellaisella katkeruudella, että se oli kuvottavaa. Sitten kuulessaan risahtelevia askelia hän jäykistyi entiseen jännittyneeseen asentoonsa hän kuuli pehmeiden jalkojen hidasta kopinaa. Muudan ruskeankeltainen eläin meni erään tiheikössä sijaitsevan pienen aukeaman poikki. Siellä oli joku koira. Hetket ennen kuin eläin tuli kokonaan näkyviin, tuntuivat pitkältä kuin iankaikkisuus. Koira ei ollut mikään verikoira ja jos se oli päässyt jäljille tahi vainusi jotakin, ei se näyttänyt olevan varma asiastaan. Duane odotti välttämätöntä ilmituloa. Millainen metsästyskoira tahansa olisi löytänyt hänet tiheiköstä. Kauempaa kuului ääniä, jotka koettivat kiihoittaa koiraa. Sen nimi tuntui olevan rouve. Duane nousi istualleen, kun koira tuli pieneen varjoisaan piilopaikkaan. Hän luuli sen rupeavan haukkumaan, ulvomaan tahi ainakin murahtelemaan, mistä hänen piilopaikkansa saataisiin selville, ja tunsi äkkiä kummallista huojennusta. Loppu oli nyt hyvin lähellä. Hänellä ei ollut enää mitään valitsemisen varaa. No antaa niiden vain tulla hetkinen kiivasta laukausten vaihtoa, ja sitten loppuisi tämä kidutus hän odotti koiran hälyttävää merkkiä mutta koira vain katsoi häneen juosten tiheikköön päästämättä ääntäkään. Duane ei voinut oikein uskoa aistiensa todistusta ja luuli tulleensa äkkiä kuuroksi. Hän näki koiran katoavan, kuuli sen juoksentelevan sinne tänne pajukossa ja etääntyvän yhä kauemmaksi hänestä, kunnes sen askelten ääni lakkasi kokonaan kuulumasta. Tuollahan rouve on, huusi muudan ääni rinteeltä. Se on jo kulkenut tuon mustan kohdan läpi. Löytämättä sieltä kaniiniakaan, vastasi toinen. Pyh! Tenikasta ei ole mihinkään, murahti ivallisesti joku kolmas. Usuttakaa oikea koira tuohon pajukkoon. Poltetaan otus. Pistetään viidakko tuleen ennen sadetta. Äänet lakkasivat kuulumasta miesten siirtyessä nähtävästi harjanteelle. Sitten alkoi Duanea painostaa jälleen tuon entisen odottavan, vahtivan ja kuuntelevan lumouksen musertava taakka. Loppu ei siis vieläkään ollut käsissä. Hänellä oli vielä mahdollisuuksia, mitkä näyttivät hieman valoisammilta ja antoivat hänen ehkä toivoa turhaa. Hämärä kietoi äkkiä pajukon vaippaansa, vaihuomasiko Duane sen nyt vasta. Hän kuvitteli sen aiheutuvan lähestyvästä myrskystä. Mutta ilma ja pilvet olivat vielä melkein liikkumattomia ja Ukkonen jyrähteli vielä kaukana. Todellisuudessa oli aurinko jo laskenut ja pilvisen taivaan vuoksi ilta oli pimenemäisillään. Duane totesi sen samalla, kun hänen entiset voimansa palasivat. Hän voisi ehkä vieläkin pettää takaa ajajansa. Tällä hetkellä hän käsitti kaikkien niiden onnellisten olosuhteiden merkityksen, mitkä olivat johtaneet häntä. Kiirehtimättä ja äänettömästi hän alkoi ryömiä jokea kohti. Se ei ollutkaan kaukana ja hän pääsi törmälle ennen pimeää. Harjanteella oli miehiä, jotka keräsivät puita sytyttääkseen nuotion. Hetkisen hän melkein taipui kiusaukseen koettaa hiipiä joen rantaa pitkin aivan pajukon juuritse, mutta kun hän suoristautui katsomaan, käsitti hän sellaisen yrityksen melkein ehdottoman epäonnistumisen. Samalla hän näki muutaman karkeasti veistetyn lankun uiskentelevan joessa alapuolellaan tarttuneena pajuihin. Lankun pää ulottui hänen kohdallaan melkein rantaan. Nopeasti kuin salama hän käsitti, millainen toivoton mahdollisuus hänelle oli tässä tarjona. Saatuaan sen selville hän sitoi revolverinsa öljykangaspussiin pistäen sen taskuunsa. Törmä oli jyrkkä ja mureneva. Hän ei saanut irroittaa palastakaan maata, ettei se vyöryisi loiskahtain veteen. Eräs pajupehko kasvoi muutamien jalkojen päässä törmän laidasta. Hän taivutti sen varovasti vääntäen sen veden pintaa kohti niin, ettei se hänen päästettyään siitä irti enää ponnahtanutkaan suoraksi. Sitten hän heittäytyi sen varaan antaen jalkojensa liukua varovasti törmää alas. Hän joutui veteen melkein polviaan myöten tuntien juoksuhiekan tarttuvan jalkoihinsa, mutta sitten hän nojautui eteenpäin, kunnes hän tavoitti lankun, veti sen luokseen heittäytyen sille pitkäkseen. Sen toinen pää painui äänettömästi veden alle toisen pään kuvastuessa heikosti riippuvia pajuja vasten. Duane alkoi sitten irroittaa hyvin varovaisesti oikeaa jalkaansa juoksuhiekasta tuntui aivan siltä kuin hänen jalkansa olisi puristautunut kovan kallion väliin. Mutta se liikkui kuitenkin ylöspäin ja hän veti niin kovasti kuin vain uskalsi. Se irtautui hitaasti ja oli vihdoin vapaa. Vasemman jalan irroittaminen ei ollut niin vaikeata. Seuraavina hetkinä hän kiinnitti kaiken huomionsa lankkuun saadakseen varmuuden siitä, upottiko hänen painonsa sen hiekkaan. Toinen pää irtausi pajuista hieman loiskahtain painautuen vähitellen pohjan varaan. Mutta se ei vajonnut syvemmälle, ja Duanen suurin huoli haihtui. Koska kuitenkin oli nähtävästi mahdotonta, että hän voisi pitää päätään ylhäällä koko aikaa, ryömi hän varovasti lankulle, kunnes voi nojata käsivartensa ja olkapäänsä pajuihin. Katsoessaan taivaalle hän huomasi illan kummallisen valoisaksi. Harjanteen uloimmaisessa päässä paloi nuotio ja toinen leimusi sadan jalan päässä sen takana. Leveä valojuova ulottui viidakon yli sille suunnalle. Duane kuuli tuulen huminan ja tiesi takaa ajajiensa sytyttäneen pajukon palamaan. Mutta hän ei uskonut sen auttavan heitä paljonkaan. Viidakko oli kyllä kuiva, mutta liian viheriä palaakseen hyvästi. Mitä taas sen nuotioihin tuli, huomasi hän, että miehet syöttivät niitä kylästä tuomallaan öljyllä ja muilla aineilla, koska heidän puunsa olivat nähtävästi loppuneet. Noin 12 miestä seisoi vahdissa harjanteella tuskin 50 jalan päässä siitä paikasta, missä duane oli piilossa pajujen suojassa. He puhelivat, laskivat leikkiä, lauloivat ja pitivät nähtävästi tätä henkipaton metsästämistä verrattomana pilana. Duane ei uskaltanut liikahtaakaan kirkkaan tulen aikana. Hänellä oli kärsivällisyyttä ja kestävyyttä odottaa myrskyn puhkeamista, mutta ellei se puhkeaisikaan, niin sitten tuota varhaista hetkeä ennen aamun sarastamista, jolloin harmaa sumu ja pimeys piilottavat joen. Pako oli nyt hänen saavutettavissaan. Hän tunsi sen ja mielessään hän odotti voimakkaana kuin teräs vakaumuksessaan ja kykenevänä kestämään niin suuria vaivoja kuin ihmisruumis vain voi kärsiä. Tuuli puhalsi puuskittain, kiihtyi ja humisi vihdoin pajukossa lennättäen kirkkaita säkeniä ilmaan. Ukkonen jyrähteli jokiuomassa ja salamat alkoivat välähdellä. Sade valui raskaina kuuroina, mutta ei tasaisesti. Salamoiden välähdykset ja korkealle kohoavat liekit olivat niin yhtä mittaisia, ettei Duane uskaltanut lähteä joelle. Myrsky näytti päinvastoin lisäävän harjanteelle sijoittuneiden miesten valppautta. Mutta Duane tiesi, kuinka pitää odottaa, ja hän odottikin kärsien miehuullisesti tuskia, suonenvedon kohtauksia ja vilua. Myrsky lakkasi yhtä oikulisesti kuin se oli tullutkin ja pitkä yö alkoi. Koitti sellaisiakin hetkiä, jolloin duane luuli saaneensa halvauksen, ja toisia, jolloin hän tunsi itsensä sairaaksi ja heikoksi jännittyneen asentonsa vuoksi, ollen melkein pyörtyä. Mutta tähtien ensi vaaleneminen synnytti hänessä jonkinlaista hurjaa iloa. Hän katsoi, kuinka ne vaalenivat, tulivat himmeämmiksi ja lopulta kokonaan katosivat. Varjo laskeutui alas, leijaili hetkisen joen kohdalla ja vähitellen tummeni harjanteella palava nuotio siinsi nyt kuin sumuisen hunnun läpi. Vartijat näyttivät vain kyyristyneiltä tummilta olennoilta. Duane, tietäen kuinka hänen ruumiinsa oli jäykistynyt pitkästä liikkumattomuudesta, alkoi liikuttaa sääriään, tervettä kättään ja ruumistaan, kunnes hän vihdoin onnistui karkoittamaan halvaannuttavan kankeuden. Sitten kaivain kätensä hiekkaan ja pitäen lankkua kohdallaan polvillaan hän suuntasi sen pään joelle. Tuuma tuumalta hän eteni, kunnes pääsi vapaaksi pajukosta. Katsoessaan ylös hän näki miesten tummat vartalot harjanteella ja totesi, että miehet ehkä voivat huomata hänet, peläten sen tapahtuvan. Mutta hän jatkoi kuitenkin matkaansa varovasti, äänettömästi ja sydäntä puuduttavan hitaasti. Silloin tällöin loiskautti hänen kyynärpäänsä hieman vettä niin, että porahti. Ja vaikka hän olisi koettanut kuinka tahansa, ei hän voinut estää sitä. Se muuttui hänen korvissaan kuin jonkin putouksen kumeaksi kohinaksi, joka ivaili häntä. Joen vesi virtasi huomattavasti ja esti suoraa ylikulkua. Hän pääsi kuitenkin eteenpäin tuuma tuumalta odottaen pyssyjen kumeaa pauketta ja luotien loiskahtelemista veteen. Hän koetti katsoa taakseenkin, mutta ei voinut tulet näyttivät sentään himmeämmiltä ja liikkuvat varjot vähän tummemmilta. Lankku tarttui kerran hiekkaan ja tuntui vajoavan. Mutta ruveten auttamaan jaloillaan käsiään hän onnistui melomaan sen petollisen paikan yli. Sitten hänen matkansa rupesi edistymään nopeammin. Joella vallitseva pimeys tuntui kietovan hänet vaippaansa. Kun hän katsoi taakseen jälleen, alkoivat miesten hahmot sulautua ympäröivään hämärään ja tulet näyttivät juovaisilta, himmeiltä valopilkuilta. Mutta ylhäällä kaartuva taivas alkoi jo kirkastua. Sarastus ei ollut enää kaukana. Lännessä päin näytti kaikki pimeältä. Duane meloi vain lankkua eteenpäin äärettömän varovaisesti lannistumatta, vaikkakin vähenevin voimin, ja kun hän vihdoin erotti mustan törmän, ajatteli hän saapuneensa sille juuri ajoissa pelastuakseen. Hän ryömi rannalle, lepäsi harmaaseen aamunkoittoon saakka ja suuntasi sitten kulkunsa pohjoiseen päin. 13. luku. Kuinka kauan Duane vailsi päästäkseen pois näiltä seuduilta, ei hän itsekään tiennyt. Mutta vihdoin hän kuitenkin saapui tutulle alueelle tavaten siellä kartanon omistajan, joka oli ennenkin kohdellut häntä ystävällisesti. Siellä hoidettiin hänen käsivarttaan, hän sai ruokaa ja lepoa ja tointui kokonaan parin viikon kuluttua. Kun se hetki vihdoinkin koitti, jolloin Duanen oli jälleen määrä lähteä loppumat omalle taipaleelleen, ilmoitti hänen ystävänsä vastahakoisesti hänelle sen uutisen, että noin 30 penikulman päässä etelään päin oli muutamaan tienristeykseen Söölinimisen kylän läheisyyteen kiinnitetty ilmoitus, jossa luvataan palkinto elävän tahi kuolleen Duanen tuomisesta paikalle. Duane oli kyllä kuullut ennenkin puhuttavan sellaisista ilmoituksia, mutta ei ollut nähnyt ainoatakaan milloinkaan. Hänen ystävänsä vastahakoisuus ja kieltäytyminen ilmaisemasta, mistä erityisestä rikoksesta tämä palkinto oli luvattu, kiihdytti Duanen uteliaisuutta. Hän ei ollut milloinkaan ollut lähempänä Shirleytä kuin tämän kartanon omistajan kotona epäilemättä oli jonkun postitoimiston ryöstö tahi jokin revolverinäytelmä liitetty hänen nimeensä. Ja häntä oli syytetty pahemmistakin rikoksista. Hetkisen mietittyään Duane päätti ratsastaa sinne katsomaan, kuka halusi saada hänet käsiinsä joko elävänä tahi kuolleena ja miksi. Lähtiessään etelään päin tietä pitkin hän ajatteli, että hän nyt ensi kerran elämässään lähti harkitusti etsimään riitaa sisällinen näkemys myönsi tämän oikeaksi, sillä viimeisen hirveän pakonsa kestäessä alemman nuosen varsilta ja levätessään sitten vuoteessaan hän oli muuttunut. Määrätty leppymätön ja toivoton katkeruus oli saanut hänet valtoihinsa. Hän oli jo päässyt köytensä päähän. Kaikki hänen mielensä ja sielunsa voimat eivät voineet ollenkaan muuttaa hänen kohtaloaan. Ja tämä kohtalo oli sellainen, että hänen piti muuttua henkipatoksi kaikissa suhteissa, tulla sellaiseksi kuin hänen luutiin olevankin, suoraan sanoen, liittoutua pahan kanssa yhdeksi kokonaisuudeksi. Hän ei ollut milloinkaan tehnyt mitään rikosta. Hän arvaili, vaaniko rikos häntä nyt jossakin läheisyydessä. Vihdoin hän päätteli, että hänet oli pakotettu tuntemaan rikoksen aiheuttamaa epätoivoa, ellei juuri sen vaikutetta, ja että jos häntä vain ahdistetaan, hänen mahdollisuuksillaan ei ole minkäänlaisia rajoja. Hän ymmärsi nyt monen kuuluisan henkipaton tähän saakka selittämättömiä tekoja, miksi he olivat palanneet juuri sen rikoksen tapahtumapaikalle, jonka vuoksi heistä oli tullut henkipattoja, miksi he usein turvautuivat sellaisiin kohtalokkaisiin mahdollisuuksiin, miksi elämä tuntui heistä niin arvottomalta kuin tuulen henkäys, miksi ratsastivat he suoraan kuoleman kitaan vastustamaan vääryyttä kärsineitä miehiä tahi takaa ajavia vartioita ja vahtia nauraakseen heille päin naamaa. Näitä miehiä kannusti samanlainen katkeruus kuin häntäkin. Iltapäivän lähestyessä Duane näki erään pitkän kukkulan laelta muutaman kylän, jonka hän otaksui sörliksi, viheriät kentät, puut ja kimaltelevat katot. Ja saavuttuaan kukkulan juurelle hän tuli erääseen tienristeykseen, jonka tienviittaan oli naulattu muudan ilmoitus. Duane pysähdytti hevosensa sen viereen ja kumartui lähemmäksi lukeakseen vaalenneen kirjoituksen, tuhat dollaria luvataan Buk Duanesta kuolleena tahi elävänä. Katsoen tarkemmin voidakseen lukea hienomman vaalenneen kirjoituksen hän näki, että hänet tahdotaan vangita jonkun rouva Jeff Aikenin, Aikenin tilalla lähellä Shirleytä tapahtuneesta murhasta, kuukausi, syyskuu, oli mainittu, mutta päivämäärästä hän ei enää voinut saada selvää. Naisen mies oli luvannut korvauksen, koska hänen nimensä oli heriffin nimen vieressä kuulutuksen alla. Duane luki kuulutuksen pariin kertaan. Kun hän suoristautui, oli hän sairas kohtalonsa aiheuttamasta pelosta ja suunniltaan vihasta noita väärään johdettuja hölmöjä kohtaan, jotka uskoivat hänen voivan tehdä väkivaltaa naiselle. Sitten hän muisti Kate Blandin ja aina kun Kate palasi hänen ajatuksiinsa, värisytti häntä sisällisesti. Vuosia sitten olivat huhut lentäneet ympäri valtiota, että hän oli tappanut Katen ja sen vuoksi olikin ihmisten helppo syyttää häntä muistakin rikoksista. Ehkä se oli tapahtunut hyvinkin usein. Hänen hartioiliin oli epäilemättä sälytetty lukemattomien rikosten taakka hän joutui synkän kiihkeän raivon valtaan, joka vapisutti häntä kuin myrkky tammea. Kun se meni ohi jättäen hänet tyyneksi, vaikka hänen kulmansa olivatkin rypyssä ja silmät iskivät tulta, oli hänen mielensä surullinen. Kannustaen hevostaan hän ratsasti suoraan kylää kohti. Sööli näytti suurelta vaativaiselta maalaiskaupungilta. Jonkin rautatien haarautuma päättyi sinne. Pääkatu oli leveä, puiden ja tilavien rakennusten reunustama ja useimmat kaupat olivat tiilirakennuksissa. Laaja, suurten pumpulipuiden varjostama tori sijaitsi kaupungin keskellä. Duane pidätti juoksevaa hevostaan pysähdyttäen sen, sen tanssimisesta ja koskahtelemisesta huolimatta erään laiskottelevan miesryhmän eteen, joka vetelehti lavitsoilla muutaman suuren pumpulipuun varjossa kuinka usein Duane oli katsellutkaan juuri samanlaista laiskaa paitahihasillaan olevaa teksasilaisryhmää. Mutta hän ei ollut monestikaan nähnyt tällaisten tyynien, elehtivien ja hyväluonteisten miesten vaihtavan ilmettään ja asentoaan niin äkkiä kuin nyt. Hänen tulonsa oli nähtävästi hyvin tärkeä. Miesten mielestä hän oli luultavasti tavaton vieras. Mutta Duane oli kuitenkin huomaavinaan heti, ettei heistä kukaan tuntenut häntä eikä aavistanut hänen henkilöllisyyttään. Hän liukui satulasta maahan heittäen suitset menemään. Olen Buk Duane, sanoi hän. Luin tuonne viittaan naulatun kuulutuksen. Se on kirottu valhe. Menköön joku hakemaan tänne tuon Jeff Aikenin. Haluan puhutella häntä. Hänen ilmoitustaan kuunneltiin vaieten. Muuta vaikutusta hän ei huomannutkaan, sillä hän ei halunnut katsoa näihin kyläläisiin. Ja syy olikin hyvin yksinkertainen, hän oli nimittäin hyvin kiihtynyt. Hänen silmissään oli kyyneliä. Istuutuen lavitsalle hän nojasi kyynärpäät polviinsa ja kätki kasvonsa käsiinsä. Tällä kertaa ainakaan hän ei välittänyt lainkaan kohtalostaan. Tämä häpeä oli kuin viimeinen korsi kekoon. Hetkisen kuluttua hän kuitenkin oli huomaavinaan jonkinlaista liikettä kyläläisten joukossa. Hän kuuli kuiskauksia, matalia, käheitä ääniä ja sitten poistuvia nopeita askelia. Ja äkkiä jokin voimakas käsi vetäisi hänen revolverinsa pois huotrasta. Kun duone nousi, uhkasi muudan laiha mies, joka oli aivan kalpea ja vapiseva kuin haavan lehti, häntä hänen omalla revolverillaan. Kädet ylös, Buk Duane, karjaisi hän heiluttaen revolveria. Nämä sanat tuntuivat olevan merkkinä metelin alkamiselle. Duane avasi suunsa puhuakseen, mutta vaikka hän olisi huutanut keuhkojensa koko voimalla, ei hän olisi saanut sanojaan kuuluville. Hän katsoi väsyneesti ja inhoten laihaa miestä ja sitten toisia, jotka näyttivät kiihdyttävän itseään raivoon, liikahtamatta kuitenkaan nostaakseen käsiään ylös. Kyläläiset ympäröivät hänet ollen rohkeampia nyt, kun hän oli aseeton. Sitten tarttuivat muutamat miehet hänen käsiinsä sitoen ne hänen selkänsä taakse. Vastustus olisi ollut hyödytöntä, vaikka Duane olisi yrittänytkin. Joku oli käynyt irroittamassa hänen liekaköytensä satulasta ja sillä hänet sitten köytettiin avuttomaksi. Ihmisiä tuli nyt juosten katua pitkin kaupoista ja taloista. Vanhukset, paimenet, kauppaapulaiset, pojat ja karjanomistajat riensivät juosten paikalle. Joukko kasvoi. Kiihtyvä hälinä alkoi viekoitella sinne naisiakin yhtä hyvin kuin miehiä. Joukko tyttöjä tuli kiireesti paikalle, mutta peräytyi sitten taammaksi peloissaan ja säälien. Paimenten tulo paikalle muutti tilanteen toisenlaiseksi. He tunkeutuivat joukkoon ja päästyään duonen luo tarttuivat häneen raasti ja tottuneesti. Muudan heistä kohotti nyrkkinsä ja käski karjuen raivostuneen joukon perääntyä ja lakata meluomasta. Hän ahdisti joukon piiriin, mutta kului kuitenkin hetkinen, ennen kuin melusen verran hiljeni, että hän sai äänensä kuuluville. Ettekö voi olla hiljaa siellä, huusi hän. Suokaa meille tilaisuus kuulla jotakin tyyntykää hän nyt. Täällä ei tehdä kellekään pahaa. Kas niin, olkaa nyt kaikki hiljaa. Katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Tämä paimen, joka oli nähtävästi hyvin vaikutusvaltainen tahi ainakin voimakas persoonallisuus, kääntyi laihan miehen puoleen, joka vielä heilutteli duonen revolveria. Abe ojenna revolveri maata kohti, sanoi hän. Se voi pian laueta. Anna se minulle. Kas niin, mikä täällä nyt on hätänä? Kuka tämä köytetty mies on ja mitä hän on tehnyt? Laiha mies, joka näytti nyt olevan vallan kaatumaisillaan, nosti vapisevan kätensä ja viittasi. Tuo mies tuossa on Buk Duane, huohotti hän. Ympäröivästä joukosta kuului vihaista muminaa. Köysi! Köysi! Heittäkää se jonkin yli! Ripustakaa hänet kuivamaan, huusi muudan kiihoittunut kyläläinen. ⁇ Bukduane, Bukduane, hirttäkää hänet! ⁇ Paimen vaiensi huudot. Abe, mistä tiedät, että tämä mies on Bukduane, kysyi hän tiukasti. Hän ilmaisi itse nimensä meille, vastasi Abeksi nimitetty mies. Mitä? huudahti paimen epäillen. Niin se kuitenkin on, huohotti Abe heiluttaen tärkeän näköisesti kättään. Hän oli vanha mies ja näytti joutuneen aivan haltioihinsa tekonsa vuoksi. Hän oli tullessaan ratsastaa meidät melkein kumoon. Sitten hän hyppäsi satulasta, sanoi olevansa Buk Duane ja haluavansa välttämättä puhutella Jeff Aikenia. Tämä puhe aiheutti toisen metelin, yhtä kovan kuin äskeisen, mutta ei niin pitkällistä. Kun Paimen muutamien toveriensa avulla oli jälleen saanut järjestyksen palautetuksi, oli joku pistänyt suopungin silmukan duonen kaulaan. Tuonne heilumaan vain, huusi muudan hurjakatseinen nuorukainen. Joukko tunkeutui lähemmäksi, mutta paimenet työnsivät sen takaisin. Abe, ellet ole juovuksissa tahi hullu, niin kerro kaikki uudestaan, määräsi Aben puhetoveri. Abe toisti entisen puheensa hieman vastenmielisesti, mutta vähän arvokkaammin. Jos hän on Buk Duane, niin kuinka hitossa sait käsiisi hänen revolverinsa, kysyi paimen töykeästi. Hän istuutui tuohon ja kätki kasvonsa käsiinsä, jolloin sieppasin hänen revolverinsa ja uhkasin häntä sillä. Paimen ilmaisi ajatuksensa kaikesta tästä purskahtamalla nauruun. Hänen toverinsakin nauroivat ääneen. Sitten kääntyi johtaja Duanen puoleen. Vieras, teidän on luullakseni parasta puhua puolestanne, sanoi hän. Tämä hiljensi joukon paremmin kuin mikään käsky. Olen Buk Duane, enkä kukaan muu, sanoi Duane tyynesti. Seikka on sellainen, että... Kookaspaimen näytti säpsähtävän hämmästyksestä. Punainen lämmin hehku haihtui kokonaan hänen kasvoistaan, hän puri hampaansa kovasti yhteen, ja hänen puristuneet niskasuonensa jännittyivät solmuiksi. Hän muuttui silmänräpäyksessä kovan, ankaran ja kummallisen näköiseksi. Ojentain voimakkaan kätensä hän tarttui duonen puseron rintapieliin. Tässä on jotakin hullusti. Mutta jos olette Duane, olette varmasti joutunut nyt helisemään. Sen ymmärtää tietääkseni jokainen halukin. Te siis tarkoitatte sitä. Niin. Ratsastitteko tänne peloittelemaan ampumisellanne asukkaita? Te revolverisankarit olette aina samanlaisia. Aiotte siis tappaa miehen, joka on tarjonnut palkinnon päästänne, vai mitä? Halusitte välttämättä puhutella Jeff Aikenia, niinkö? Ei, vastasi Duane. Tämä kaupunkinne asukas esitti asian väärässä valossa. Hän näyttää olevan hieman suunniltaan. Niin hän onkin, kuten moni muukin, sitä ei voida epäilläkään. Väitätte siis olevanne Buk Duane ja aiotte vastata hänen teoistaan. Olen Duane, mutta en aio kärsiä, että minua syytetään teoista, joihin olen aivan syytön. Sen vuoksi juuri olenkin täällä. Näin tuolla tuon kuulutuksen, jossa luvataan palkinto päästäni. En ole milloinkaan ennen kuin nyt ollut puolen päivän ratsastusmatkaa lähempänä tätä paikkaa. Minua syytetään sellaisesta, mitä en milloinkaan ole tehnyt. Ratsastin tänne, ilmaisin nimeni ja pyysin, että joku menisi hakemaan Chef Aikinin tänne. Ja sitten istuuduitte ja annoitte tämän vanhan nahjuksen vetäistä revolverin tupestanne, kysyi paimen hämmästyneenä. Niin se luullakseni tapahtui, vastasi Duane. Tämä on äärettömän kummallista, jos todella olette Buk Duane. Muudan mies tunkeutui piirin keskelle. Hän on Duane. Tunnen hänet. Olen nähnyt hänet useammassa kuin yhdessä paikassa, sanoi hän. Sibert, voitte luottaa sanoihini. En tiedä, onko hän hullu vai mitä, mutta sen tiedän varmasti, että hän on oikea buktuane. Ei kukaan, joka on nähnyt hänet kerran, voi milloinkaan unhottaa häntä. Miksi haluatte puhutella Aikenia, kysyi nyt Sibertiksi kutsuttu paimen. Tahdon kohdata hänet voidakseni ilmoittaa hänelle, etten ole milloinkaan tehnyt hänen vaimolleen mitään pahaa. Miksi? Siksi vain, että olen viaton. Otaksukaa, että lähetämme hakemaan Aikenin tänne, ja hän kuuntelee teitä uskomatta sanojanne, niin mitä sitten? Ellei hän usko minua, niin silloin ovat asiani niin huonolla kannalla, että minun on parasta kuolla. Sibert rikkoi hetkisen kestäneen vaitiolon. Ellei tämä ole kummallista, niin ei mikään. Pojat, parasta on sittenkin, että lähetämme hakemaan Jeffiä. Sinne lähti jo joku. Hän saapuu tänne hyvin pian, vastasi muudan mies. Duane oli päätään pitempi piiriin kokoutunutta uteliasta joukkoa. Hän antoi katseensa liitää sen yli ja taakse. Silloin sattuivat hänen silmänsä kohdistumaan muutamiin joukon laidassa seisoviin naisiin. Toiset olivat vanhoja kovine kasvoineen, kuten miehet, mutta toiset olivat nuoria ja miellyttäviä, ja useimmat heistä näyttivät olevan kiityksissään mielenliikutuksesta tahi epätoivosta. He katsoivat peläten ja säälien Duanea, kun hän seisoi siinä silmukka kaulassaan. Naiset ovat inhimillisempiä kuin miehet, ajatteli Duane. Hän kohtasi silmiä, jotka laajentuivat ja näyttivät joutuvan lumouksiin hänen katseestaan, mutta eivät kääntyneet pois. Vain vanhemmat naiset lörpöttelivät ilmaisten innokkaasti tunteensa. Muutaman pumpulipuun rungon vieressä seisoi eräs solakka valkoisiin pukeutunut nainen. Duonen harhaileva katse kiintyi häneen. Naisen silmät olivat kohdistuneet häneen. Luultavasti joku hellä sydäminen nainen, joka ei halunnut hänen hirttämistään. Tuolta tulee nyt Jeff Aiken, huusi muudan mies kovasti. Joukko liikahteli ja tunneksi kiihkoissaan. Duane näki parin miehen lähestyvän nopeasti. Toinen, edellimmäinen, oli hyvin roteva. Hänellä oli revolveri kädessään ja hän näytti tulisen tarmokkaalta. Sibertniminen paimen tunkeutui meluavan joukon läpi. Hillitkää mielenne, Jeff, huudahti hän pysähdyttäen revolveria kantavan miehen. Hän puhui niin hiljaa, ettei Duane kuullut hänen sanojaan, piilottaen samalla ruumillaan Aikenin kasvot. Juuri silloin joukko hajaantui kokoutuakseen jälleen, jolloin Aiken ja Sibert joutuivat piirin keskelle. Kaikki koettivat tunkeutua lähemmäksi, ruumiit puristautuivat kovasti toisiaan vasten, kuului käheitä huutoja, huidottiin käsivarsilla ja jälleen oli syntymäisillään samanlainen mieletön melske kuin äskenkin, jolloin vaadittiin erään henkipaton henkeä ja aiottiin turvautua siihen villiin oikeuteen, jonka määräyksiä oli noudatettu tuhansia kertoja ennenkin Teksasin verisellä kamaralla. Sibert huusi synkälle ympäröivälle joukolle ja toiset paimenet löivät ja tyrkkivät turhaan auttaakseen häntä. Jeff, suostutteko kuuntelemaan, sanoi Sibert nopeasti pitäen kättään toisen miehen käsivarrella. Aiken nyökäytti päätään tyynesti. Duane, joka oli nähnyt usean miehen hillitsevän itsensä täydellisesti tällaisessakin tilanteessa, tunsi Aikenin mieltä hallitsevat tunteet. Hän oli kalpea, kylmä ja kiihkoton. Hänen suunsa ympärillä oli katkeran surun uultamia juovia ja ellei Duane milloinkaan ennen ollut tuntenut kuin oleman merkitystä, tunsi hän sen nyt. Tämä on varmasti teidän asianne, Aiken, sanoi Sibert. Mutta kuunnelkaa minua hetkinen. Voidaan luullakseni hyvällä syyllä epäillä, ettei tämä mies olekaan Buk Duane. Hän on nähnyt kuulutuksen tienristeyksessä. Hän ratsastaa tänne Shirleyhin, sanoo olevansa Buk Duane, ja haluaa puhutella Jeff Aikenia siihen saakka on kaikki selvää. Tiedättehän näiden revolverisankarien etsivän vasiten riitaa, mutta tässä hämmästyttää minua kuitenkin muudan seikka. Duane istuutuu tuolle lavitsalle ja antaa vanhan Abe Stricklandin siepata revolverinsa joutuen siten miesten valtaan. Ja vielä enemmänkin hän jutteli minulle sellaisia mielettömyyksiä, että jollei hän saa teitä uskomaan häntä viattomaksi, on hänen parempi kuolla näette itse, ettei Duane ole juovuksissa, ei hullu eikä mieletönkään. Hän ei näytä minusta lainkaan sellaiselta mieheltä, joka on ratsastanut tänne vuodattamaan verta. Sen vuoksi teidän on parasta hillitä mieltänne sen verran, että ehditte kuunnella, mitä hänellä on sanottavaa. Silloin käänsi tuo riutuneen näköinen nälkäsilmäinen jättiläinen katseensa ensi kerran duoneen hänen järkensä ei ollut vielä alistunut kiihkon komennettavaksi. Ja hän näytti sitä paitsi sellaiselta mieheltä, jollaisia Duane juuri olisi halunnut tuomarikseen tällaisella tärkeällä hetkellä. Kuunnelkaa minua, sanoi Duane vakavasti katsoen suoraan aikenia silmiin. Olen Buk Duane. En ole milloinkaan elämässäni valehdellut kellekään ihmiselle. Minusta tehtiin väkisin henkipatto, enkä ole milloinkaan saanut tilaisuutta poistua maasta. Olen ampunut miehiä suojellakseni omaa henkeäni, mutta en ole milloinkaan tarkoituksellisesti tehnyt pahaa kellekään naiselle. Ratsastin tänään 30 penikulmaa nähdäkseni tuon kuulutuksen ja saadakseni selville, kenen se on laatima ja miksi. Luettuani sen tunsin itseni sairaaksi sydänjuuriani myöten. Sen vuoksi tulin tänne hakemaan teitä ja ilmoittamaan teille, etten ole milloinkaan ennen käynytkään Shirleyssä. On aivan mahdotonta, että olisin voinut tappaa vaimonne, sillä viime syyskuussa oleskelin parin sadan penikulman päässä täältä ylemmän nuosen varrella. Voin todistaa sen ja kaikki ihmiset, jotka tuntevat minut, voivat sanoa teille, etten voi murhata ketään naista. En ymmärrä ollenkaan, kuinka minua voidaan syyttää sellaisesta teosta. Se on vain näiden villien rajaseudun juorujen ansiota. En käsitä ollenkaan, millaisten syitten perusteella te lykkäätte vastuunalaisuuden niskoilleni. Tiedän vain teidän olevan väärässä. Teitä on petetty. Ja kuulkaahan nyt, aiken, ymmärrätte kai, että olen surkuteltava mies. Olen melkein murtunut luullakseni. En välitä enää hengestäni sen enempää kuin muustakaan ellette voi katsoa minua silmiin kuin mies ja uskoa sanojani, niin silloin saatte Jumalan nimessä ampua minut. Aiken veti syvään henkeään. Buk duane, kuinka puheenne on tahi ei ole vaikuttanut minuun, se ei kuulu tähän. Teitä on syytetty, oikeinko vai väärin, se saadaan pian nähdä. Voimme kuitenkin todistaa, oletteko syyllinen vai syytön. Tyttäreni Luusi sattui näkemään vaimoni murhaajan. Hän viittasi ympäröiville miehille, että he hajaantuisivat. Joku te Sibert, menkää te hakemaan luusi tänne. Silloin tämä asia selvenee. Duane kuunteli tätä kaikkea, kuin hän olisi nähnyt pahaa unta. Häntä ympäröivät kasvot ja äänten hälinä tuntuivat olevan hyvin kaukana. Hänen henkensä oli nyt heikon langan varassa. Hän ei kuitenkaan ajatellut sitä niin paljon kuin tulemista naismurhaajaksi, jollaiseksi hänet ehkä piakkoin julistaisi pelästynyt kuvitteleva tyttönen. Joukko hajosi ja sulkeutui jälleen hänen ympärilleen. Duane oli näkevinään hämärästi erään hennon tytön, joka piti kiinni Silbertin käsivarresta. Hän ei voinut nähdä selvästi. Aiken nosti tytön syliinsä, kuiskaten hänelle, ettei hän pelkäisi. Sitten hän toi tytön aivan duonen eteen. Luusi, sano minulle, oletko milloinkaan ennen nähnyt tätä miestä, kysyi Aiken hiljaa käheästi. Onko hän sama mies, joka tuli kotiimme tuona päivänä, iski sinut maahan ja veti äidin? Aikenin ääni katkesi. Salaman nopea välähdys tuntui kirkastavan duonen hämärtyneen katseen. Hän näki edessään kalpeat surulliset kasvot orvokin värisine silmineen, jotka synkkinä ja kauhistuneina olivat kohdistuneet häneen. Ei mitään muuta Duanen elämän hirmuista hetkeä voitu verrata tähän hiljaisuutta ja epäilyä tulvillaan olevaan. Ei ole, huudahti lapsi. Sibert heitti heti silmukan pois Duanen kaulasta ja irroitti nuoran hänen käsivarsiensa ympäriltä. Rumottu joukko puhkesi käheihin huutoihin. Katsokaa nyt, mielettömät, kuinka helposti olisitte voineet hirttää väärän miehen, tiuskaisi paimen viuhaisten suopungin päällä. Olette todellakin viisaita vartioita, koira vieköön. Hän vapautti Duanen työntäen luupäisen revolverin takaisin huotraan. Kuulehan, Abe, teit luullakseni oivan vetäisyn, mutta älä koetakaan toistaa sitä enää. Ja miehet, uskallan lyödä vaikka vetoa siitä, että Duanea syytetään monista sellaisista rikoksista, joita hän ei ole milloinkaan tehnyt. Pois tieltä siellä. Missä hänen hevosensa on? Duane, tie on avoina teille poistuaksenne Shirleystä. Sibert työnsi hölmistyneet katsojat syrjään painaen Duanea hevosta kohti, jota toinen paimen piti kiinni. Duane nousi satulaan vaistomaisesti ja tunsi mielensä huojentuvan. Silloin paimenen kovat kasvot pehmenivät hymyyn. En ole luullakseni epäkohtelias, vaikka kehoitankin teitä poistumaan niin nopeasti kuin suinkin, sanoi hän suoraan. Hän talutti hevosen pois joukon keskeltä. Aiken yhtyi häneen ja siten he saattelivat Duanen pois torilta. Joukko näytti haluavan vastustamattomasti seurata heitä. Aiken pysähtyi laskien suuren kätensä Duanen polvelle. Hän piti vielä ehkä tietämättään revolveriaan siinä. Duane, vielä sananen, sanoi hän. Ette luullakseni olekaan niin paha kuin maineenne perusteella voitaisiin otaksua. Toivoisin, että minulla olisi aikaa sanoa enemmän. Mutta sanokaa minulle kuitenkin tämä, tunnetteko vartijakapteeni McNellyn? En, vastasi Duane hämmästyneenä. Tapasin hänet viikko sitten Firefieldissä, jatkoi aiken kiireesti. Hän vannoi, että te ole tappanut vaimoani. En uskonut häntä ja väittelin hänen kanssaan. Jouduimme melkein riitaan keskenämme. Olen nyt pahoillani sen vuoksi. Hänen viime sanansa kuuluivat, jos joskus tapaatte duonen, älkää tappako häntä. Lähettäkää hänet leiriini illan pimettyä. Hän tarkoitti jotakin kummallista, mutta mitä, en voi sanoa. Hän oli kuitenkin oikeassa ja minä väärässä. Jos Luusi vain olisi kuvitellutkaan tuntevansa teidät, olisin tappanut teidät. En kehoita teitä sittenkään menemään McNellyn leiriin. Hän on kyllä rehellinen ja ehkä hän ei uusissa menettelytavoissaan huomaa mitään petollista. Ilmoitan vain teille, millainen hän on. Hyvästi! Auttakoon Jumala teitä vastakin, kuten tänään. Duane sanoi jäähyväiset ja kosketti hevostaan kannuksillaan. Näkemiin, Buk, huusi Sibert rehellisen hymyn levitessä lämpimänä hänen ruskeille kasvoilleen samalla, kun hän kohotti hattunsa korkealle. 14. luku kun Duane saapui tienristeykseen, näytti viittaan kirjoitettu Firefieldin nimi muodostuvan seikaksi, mikä painoi päätöksen heiluvan vaan alas sen suunnan hyväksi. Hän totteli tässä käsittämätöntä mielijohdetta. Samoin kuin hänen oli ollut melkein pakko hakea Jeff Aiken käsinsä, samoin oli hän nyt kutsuttu tapaamaan tätä tuntematonta vartijakapteenia. Duane oli nyt sellaisessa mielentilassa, ettei hän mitenkään voinut ajatella selvästi, järkevästi eikä terävästi. Hän meni sinne sen vuoksi, että se tuntui hänestä kuin pakolta. Oli jo hämärä, kun hän ratsasti erääseen kaupunkiin, jonka vastaus hänen kysymykseensä ilmaisi firefieldiksi. Kapteeni McNellyn leiri oli kuulemma juuri kylän laidassa sen toisella puolen ei kukaan muu kuin poika, jolta hän kyseli, näyttänyt huomaavan hänen tuloaan. Fairfield oli yhtä suuri ja varakkaan näköinen kaupunki kuin Sörikin verrattuna noihin lukemattomiin kyliin, jotka pilkuttivat lounaisteksasin laajaa aluetta. Kun Duane ratsasti sen läpi karttaen huolellisesti pääkatua, kuuli hän kirkonkellojen kuminan, joka muistutti häntä hänen vanhasta kodistaan. Mutta kaupungin laidassa ei näyttänyt olevankaan minkäänlaista leiriä. Kun Duane pysähdytti hevosensa katsellen ympärilleen ja voimatta päättää, mille suunnalle hänen nyt olisi parasta lähteä, näki hän kauempaa pimeästä siintävän tuikkivia tulia. Kääntyen niitä kohti hän ratsasti noin neljännespenikulman saapuen erääseen meskuitepensaikkoon. Monien tulien valo muutti ympäröivän pimeyden vieläkin synkemmäksi. Duane näki liikkuvien miesten hahmoja ja kuuli hevosten korskahtelua. Hän lähestyi luonnolliseen tapaan odottaen joka hetki tulevansa pidätetyksi. Kuka sieltä tulee, huusi joku tiukasti pimeästä. Duane pysähdytti hevosensa. Pimeys oli läpitunkematon. Muudan mies yksinään, vastasi Duane. Outoko? Niin. Mitä haluatte? Haen vartijain leiriä. Olette saapunut sinne. Mikä on asianne? Haluan puhutella kapteeni Mäknellyä. Laskeutukaa satulasta ja lähestykää, mutta hitaasti. Älkää liikuttako käsiänne. On pimeä, mutta voin sittenkin nähdä. Duone laskeutui satulastaan ja taluttaen hevostaan lähestyi hitaasti muutamia askelia. Hän näki tumman kirkkaan esineen revolverin ennen kuin huomasi sitä kädessään pitävän miehen. Käveltyään muutamia askelia vielä hän näki erään tumman olennon, joka sulki häneltä tien. Silloin Duane pysähtyi. Tulkaa lähemmäksi, vieras. Sallikaa meidän tarkastella teitä hieman, sanoi vahti lyhyesti. Duane lähestyi jälleen, kunnes hän seisoi aivan miehen edessä. Siinä nuotioiden liekkien säteet valaisivat lepattaen Duanen kasvot. Olette totisesti meille aivan outo mies. Mikä on nimenne ja mitä asiaa teillä on kapteeni McNellylle? Duane epäröi miettien, mitä hänen olisi paras sanoa. Ilmoittakaa kapteeni McNellylle, että olen sama mies, jonka hän on käskenyt ratsastaa leiriinsä illan pimettyä, sanoi Duane vihdoin. Vartija kumartui eteenpäin voidakseen oikein tarkasti katsoa tätä öistä vierasta. Hänen entinen valppautensa muuttui nyt jännittyneisyydeksi. Tulkoon joku mies sieltä pian tänne, huusi hän kääntymättä ollenkaan nuotioihin päin. Hei, mikä siellä on hätänä, Pikkens. Vastattiin nopeasti. Sanoja seurasi kenkien nopea kapse pehmeällä maalla. Muudan tumma hahmo sivuutti nuotioiden valojuovan. Sitten ilmestyi eräs vartija uhkaavana vahdin viereen. Duane kuuli kuiskailua, jonka sisältöä hän ei erottanut. Toinen vartija kirosi partaansa, kääntyi sitten ja lähti takaisin leiriin. Kuulkaahan, vartija, ennen kuin poistutte, ymmärtäkää tämä. Viereiluni on rauhallinen ja ystävällinenkin, jos annatte sen jäädä sellaiseksi. Muistakaa, että minun on käsketty tulla tänne illan pimettyä. Duonen kirkas läpitunkeva ääni kuului kauaksi. Tulien äärensä istuvat vartijat kuulivat hänen sanansa. Hei, Pikkens, käskekää miehen odottaa, vastasi muuden vaikutusvaltainen ääni. Sitten erosi eräs solakka mies nuotioiden ääressä istuvasta tummasta miesjoukosta kiiruhtain lähemmäksi. Olkaa varuillanne, kapteeni, Kuusi muudan vartija varoittavasti. Hiljaa siellä, kaikki, kuului vastaus. Tämä upseeri, nähtävästi kapteeni McNelly, liittyi pian niihin parin vartijaan, jotka olivat ottaneet vastaan Duanen. Hän ei näyttänyt pelkäävän mitään, käveli vain suoraan Duanea kohti. Olen McNelly, sanoi hän. Jos olette etsimäni mies, älkää ilmaisko nimeänne vielä. Kaikki tämä tuntui yhtä omituiselta duonesta kuin monet muutkin viimeaikaiset tapahtumat. Tapasin Jeff Aikenin tänään, sanoi Duane. Hän lähetti minut. Tapasitteko todella Aikenin, huudahti Mäknely tiukasti, kiihkeästi ja hiljaa. No, tämä vie nyt voiton kaikesta. Sitten hän näytti hillitsevän mielensä ja tulevan pidättyvämmäksi. Miehet, perääntykää ja antakaa meidän keskustella rauhassa hetkisen. Vartijat perääntyivät hitaasti. Oletteko Buk Duane? kysyi kapteeni kiihkeästi. Olen. Jos annan teille sanani, ettei teitä vangita ja että teitä kohdellaan rehellisesti, tahdotteko tulla leiriini neuvottelemaan kanssani? Varmasti. Duane, olen todella iloinen saadessani tutustua teihin, jatkoi McNelly ojentaen kätensä. Hämmästyneenä ja liikutettuna, tuskin ymmärtäen tätä kaikkea, Duanekin ojensi kätensä tuntien sitä lämpimästi pulistettavan. Tämä ei tunnu lainkaan luonnolliselta, kapteeni McNelly, mutta luullakseni olen minäkin yhtä iloinen, sanoi Duane vakavasti. Tulette ainakin olemaan. Mennään nyt takaisin leiriin. Älkää ilma isko vielä nimeänne. Hän vei duonen nuotioiden valopiiriin. Pikkens menkää takaisin toimeenne, määräsi hän, ja Beson, pitäkää huolta tästä hevosesta. Kun Duane pääsi meskuitepensasten taakse, jotka olivat piilottaneet suurimman osan leirin alueesta, näki hän noin 15 miehisen ryhmän vartioita istuvan tulien ympärillä erään pitkän, matalan katoksen läheisyydessä, jossa hevoset söivät heiniään ja jonka toisen pään läheisyydessä oli muudan pieni tiilirakennus. Olemme juuri syöneet, mutta hankin teille silti jotakin ruokaa. Sitten keskustelemme, sanoi McNelly. Olen pystyttänyt leirini tilapäisesti tänne. Selvittelen juuri erästä rosvojuttua kun olette syönyt, tulkaa suoraan luokseni tuohon rakennukseen. Duane oli nälissään, mutta hän söi kuitenkin nopeasti eteensä katetun runsaan aterian uteliaisuutensa ja hämmästyksensä kihoittamana. Hän ei voinut ymmärtää muuta oikeutta oleskelulleen täällä vartijain leirissä kuin sen, että Mäknelly halusi saada häneltä joitakin hyödyllisiä tietoja. Mutta tuskin sekään olisi voinut tehdä tätä kapteenia niin kiihkeäksi. Tässä piili joku salaisuus ja Duane voi tuskin odottaa saadakseen sen ratkaistuksi. Syödessään hän oli katsellut tarkasti ympärilleen. Ensimmäisen tyynen tarkastelun jälkeen eivät vartijat nähtävästi kiinnittäneet häneen sen enempää huomiota. He olivat kaikki kokeneita palveluksessaan, Duane näki sen heti ja karskeja, voimakkaita, raudanlujia miehiä. Huolimatta silloin tällöin sanotusta nuorempien miesten lausumasta pilasta tahi leikkipuheesta ja yleisestä nuotion aiheuttamaan tunnelmaan sopivasta keskustelusta ei Duanea voitu kuitenkaan pettää siihen tosiseikkaan nähden, että hänen tulonsa oli ollut tavaton ja hämmästyttävä, aiheuttaen monenlaisia salaisia otaksumisia ja jännitystäkin miesten keskuudessa. Nämä vartijat olivat liian hyvin harjoitettuja näyttääkseen peittelemättömästi utelijältä kapteeninsa vieraaseen nähden. Elleivät he olisi harkitusti koettaneet olla huomaamatta hänen läsnäoloaan, olisi hän luullut heidän ajattelevan häntä vain tavalliseksi vieraaksi, joka voi jollakin tavalla olla Mäknellylle hyödyksi. Mutta asiain näin ollen Duane tunsi epäilyä, mikä ehkä johtui hänen nimensä arvailemisesta. Hän ei viivytellyt pitkää aikaa, vaan kiiruhti niin pian kuin suinkin rakennuksen ovelle tulkaa sisään ja istuutukaa, sanoi näknelly käskien viittaamalla erään miehen nousta tuoliltaan. Poistukaa nyt, Russell, ja sulkekaa ovi. Luen nämä selostukset heti läpi. Näknelly istui erään pöydän vieressä, jolla oli lamppu ja kaikenlaisia asiakirjoja. Näin valossa hän näytti hienolta, sotilaallisilta, noin 40-vuotiaalta mieheltä tummine tukkineen ja silmineen ja päivettyneine kasvoineen, jotka näyttivät ovelilta, ankarilta ja voimakkailta, mutta silti ystävällisiltä. Hän silmäili nopeasti muutamia papereita läpi, touhusi niiden kanssa ja työnsi ne vihdoin kuoreen. Nostamatta katsettaan hän siirsi sikarilaatikon duonea kohti, mutta kun duone kieltäytyi polttamasta, Otti hän itse sikarin, nousi sytyttäen sen lampusta, ja sitten istuutuen takaisin tuoliinsa hän kohdisti katseensa Duaneen koettaen turhaan piilottaa jotakin, mikä varmaankin johtui pitkäaikaisen uteliaisuuden tyydyttämisestä. Duane, olen toivonut tätä jo pari vuotta, aloitti hän. Duane hymyili heikosti hymyä, joka näytti kummalliselta hänen kasvoillaan. Hän ei ollut milloinkaan ollut mikään puhelias mies. Ja puhuminen täällä tuntui tavallistakin vaikeammalta. Mac Nellykin huomasi luultavasti sen. Hän katsoi pitkään ja kauan duaneen, jolloin hänen nopea hermostunut käytöksensä muuttui vakavaksi miettiväisyydeksi. Minulla on teille paljon sanomista, mutta mistä aloittaisin, mumisi hän. Duane, olette viettänyt kovaa elämää pakolaisena ollessanne. En ole tavannut teitä milloinkaan ennen, enkä siis tiedä, minkä näköinen olitte nuorukaisena. Mutta voin sen ehkä ymmärtää eikä vartijainkaan elämä ole aina mitään ruusuilla tanssimista. Hän pyöritteli sikariaan huuliensa välissä puhuolellen suuria savupiiviä. Ette suinkaan ole kuullut kotoanne mitään poistumisenne jälkeen Velstonista, kysyi hän äkkiä. En. Ettekö sanaakaan? En ainoatakaan, vastasi Duane surullisesti. Kuinka ikävää! Olen iloinen voidessani kertoa teille, että vielä aivan äskettäin äitinne, sisarenne, enonne ja kaikki muutkin sukulaisenne olivat luulakseni terveitä. Olen ottanut siitä selvän, mutta viime aikoina en ole kuullut sieltä mitään. Duane käänsi kasvonsa syrjään hetkiseksi, epäröi, kunnes kurkun nytkähteleminen lakkasi ja sanoi sitten, tämän kuuleminen korvaa tämänpäiväiset kokemukseni. Voin kuvitella, miltä se teistä tuntuu. Ollessani sodassa, mutta ryhtykäämme nyt keskustelemaan tämän kohtauksen tarkoituksesta. Hän siirsi tuolinsa lähemmäksi duanea. Olette kai useammasti kuin kerran parin viime vuoden aikana saanut viestini, että haluan puhutella teitä. Muistaakseni kolmasti vastasi duane. Miksi ette hakenut minua käsiinne? Luulin teidän otaksuvan minuakin tuollaiseksi revolverisankariksi, joka ei uskalla uhmata mitään, ja ajattelin teidän odottavan, että ratsastaisin leiriinne ja antautuisin vanniksi. Luullakseni se oli luonnollista, jatkoi McNelly. Ette tuntenut minua, sillä muussa tapauksessa olisitte tullut. Olen jo kauan aikaa halunnut tavata teitä, vaikkakin toimeni luonne teki minut varovaiseksi teihin nähden. Duane, tiedätte kai, kuinka surkean kuuluisa nimenne on koko lounais Texasissa? Olen sen kerran ainakin saanut kokea, vastasi Duane. Se on kuuluisin, aivan Murrellin ja Cheseldinen vertainen, täällä Teksasin rajaseuduilla. Mutta siinä on kuitenkin seuraava ero, Murrellista tiedetään, että hän aikoinaan ansaitsi häpeällisen nimensä. Ja Cheseldin aikoinaan myös mutta olen tavannut satoja miehiä lounaisteksasissa, jotka ovat ystävienne ja jotka vannovat, ette te milloinkaan ole tehnyt rikosta. Kuta kauemmaksi etelään pääsin, sitä selvemmäksi se kävi. Haluan vain tietää totuuden. Oletteko milloinkaan tehnyt mitään rikollista? Sanokaa minulle totuus, Duane. Se ei silti tule muuttamaan suunnitelmaani ja puhuessani rikoksesta tarkoitan jotakin sellaista, mitä sanoisin rikokseksi tahisen kaltaiseksi täällä Teksasissa. Siihen nähden ovat käteni aivan puhtaat, vastasi Duane. Ette siis ole milloinkaan pidättänyt ketään miestä, ette ryöstänyt mistään kaupasta elintarpeita, ette varastanut hevosta, vaikka olisitte ollutkin kovasti sen tarpeessa, ettekä tehnyt mitään sellaista. Olen aina jollakin tavoin pelastunut sellaisesta juuri, kun minua on kovimmin ahdistettu. Duane, olen hyvin iloinen kuullessani sen, huudahti McNeily tarttuen duanen käteen. Iloinen äitinne vuoksi. Mutta kaikesta huolimatta olette sittenkin texasilainen henkipatto, rikollinen valtion silmissä. Olette tietysti täydellisesti selvillä näiden olosuhteiden vallitessa, että jos joudutte lain kouriin, teidät mahdollisesti hirtetään tahi joudutte ainakin vankilaan pitkäksi aikaa. Sen vuoksi olenkin ollut pakosalla kaikki nämä vuodet, vastasi Duane. Aivan niin. McNelly otti sikarin suustaan. Hänen silmänsä menivät raolleen ja kimaltelivat ja ruskeiden poskien lihakset kovenivat ja jännittyivät. Sitten hän kumartui lähemmäksi duonea puristaen voimakkailla kovilla sormillaan duonen polvea. Kuunnelkaa tätä, kuiskasi hän käheästi, jos pistän armahduksen käteenne, teen teistä vapaan ja rehellisen kansalaisen jälleen, puhdistan nimenne kunniattomuudesta ja pakotan äitinne ja sisarenne ylpeilemään teistä, tahdotteko silloin vannoutua palvelukseeni ja suostua noudattamaan kaikkia määräyksiäni? Duane ei värähtänytkään, istui vain mykistyneenä paikallaan. Kapteeni McNelly toisti hämmästyttävän kysymyksensä hitaasti, taivuttavammin ja vakavasti liikutettuna. Hyvä Jumala, huudahti Duane. Mitä tämä on? McNelly, ette voi tarkoittaa totta puheellanne. En ole milloinkaan ollut vakavampi. Pelaan korkeata peliä ja aion pelata sitä rehellisesti. Mitä vastaatte ehdotukseeni? Hän nousi seisoalleen. Duonekin seurasi hänen esimerkkiään kuin pakosta. Vartija ja henkipatto tarkastelivat sitten toisiaan silmin, jotka tutkivat toisen sielua. Näknellyn katseessa Duone luuli näkevänsä totuutta, voimakasta kiihkeää tarkoitusta, toivoa ja iloakin sekä häilyvää, yhä varmistuvaa voitonvarmuutta. Duane koetti pari kertaa vastata jotakin, mutta ei saanut huuliltaan muita kuin käheitä epäjohdonmukaisia ääniä, kunnes hän hilliten kiihkeän puhumishalunsa sai sanotuksi. Vannoutuako palvelukseenne? Millaiseen palvelukseen tahansa, McNelly, annan siitä teille kunniasanani, sanoi hän. McNellyn kasvot kirkastuivat lämpimiksi, jolloin niiden vakava synkkyys haihtui. Hän ojensi kätensä. Duane tarttui siihen ja kädet puristautuivat toistensa ympärille sellaiseen otteeseen, johon ihmiset tietämättään turvautuvat jännityksen hetkellä. Kun ne irtaantuivat ja Duane perääntyi istuutuakseen tuoliinsa, hapuili Mäknelly toisen sikarin käteensä, hän oli purrut ensimmäisen aivan palasiksi, sytytti sen entiseen tapaansa ja kääntyi sitten vieraansa puoleen tyynenä ja kylmänä. Hän näytti sellaiselta ihmiseltä, joka oikeudenmukaisesti on voittanut jotakin melkoiseen hintaan. Ensi työkseen hän otti pitkän nahkaisen lompakon povestaan ja haki sieltä käsiinsä useita kokoon taitettuja papereita. Tässä on armahduksenne, jonka maaherra on kirjoittanut, sanoi hän tyynesti. Näette lukiessanne sen läpi, että se on ehdollinen. Kun olette kirjoittanut nimenne tämän paperin alle, on minulla tässä ehdot, joista meidän pitää sopia keskenämme. Hän silitti paperin suoraksi, ojensi duonelle kynän ja viittasi etusormellaan erääseen pilkutettuun riviin. Duonen käsi vapisi. Vuosia oli jo kulunut siitä, kun hänellä viimeksi oli ollut kynä kädessään. Nimen kirjoittaminen paperiin oli sen vuoksi hyvin vaikeaa. Bakli duane kuinka kummalliselta se näyttikään. Juuri tällä hetkellä päättyy Buck Duanen, revolverisankarin ja henkipaton, entinen ura, sanoi McNelly, ja istuutuen hän otti kynän duonen kädestä kirjoittain useita rivejä moneen eri paikkaan paperiin. Sitten hän ojensi sen hymyillen duonelle. Se tekee teistä teksasilaisten vartijain A-komppanian jäsenen. Vai sitä se olikin, huudahti Duane ymmärtäen nyt vihdoinkin kaiken hämmennyksestään huolimatta. Haluatte kiinnittää minut vartijapalvelukseen? Varmasti! Niin juuri vastasi kapteeni kuivasti. Kuunnelkaa nyt, millaisia palveluksia teiltä odotan. Ryhdyttyäni tähän toimeen olen työskennellyt ahkerasti ja kuten ehkä olette kuullut, olen saanut jotakin aikaankin. En tahdo salata teiltä, että sain toimeni valtiollisista syistä ja että Austinin seuduilla koetetaan eduskuntaa painostaa, jotta se toimeenpanisi tutkimuksen siitä, onko vartijapalvelus hyödyksi maalle vai ei ja onko se lakkautettava vai annettava jatkua. Kuulun siihen puolueeseen, joka puolustaa vartijapalvelusta. Väitän, että se juuri on tehnyt Teksasista asuttavan maan. Toimenani on ollut esittää muille tuloksia niin pitkälle olen siis jo onnistunut. Mutta suurin kunnianhimoni on, että saisin joen varsilla asustavat roistojoukot hajoitetuksi. En ole milloinkaan vielä uskaltanut lähteä sinne, koska olen kaivannut miestä, josta saisin itselleni sopivan apulaisen. Ajatukseni kohdistuivat tietysti heti teihin. Aion aloittaa puhdistuksen Rio Granden yläjuoksun varsilta ja käydä aluksi Cheseldinen kimppuun. Hän on voimakkain ja näiden aikojen suurin henkipatto, rosvoakin pahempi. Juuri hän miehineen työskentelee joen rantamilla. He ovat pankkirosvoja. Tämä on yksityinen mielipiteeni, mutta se ei nojaudu mihinkään todisteihin. Cheselin varoo jättämästä niitä. Hän on järkevä ja viekas. Kukaan ei tunnu nähneen häntä eikä kukaan tiedä, minkä näköinenkään hän on. Otaksun tietysti, että olette aivan tuntematon noilla seuduilla, missä hän hallitsee. Ne sijaitsevat sata penikulmaa länteen päin meidän alueeltamme. Siellä on muudan pieni Fardale-niminen kaupunki, oikea rosvopesä. He ryöstävät ja tappavat esteettömästi. Kukaan ei tiedä, kuka heidän johtajansa on. Tahdon nyt, että te otatte siitä selvän, saatte käyttää kaikkia sellaisia keinoja, mitä parhaaksi näette olette oma herranne. Tunnette sellaiset miehet ja tiedätte, kuinka heitä pitää lähestyä. Saatte käyttää tehtävään niin paljon aikaa kuin haluatte, vaikkapa kuukausiakin. Mutta on välttämätöntä, että olette yhteydessä kanssani, ja se aiheuttaa vaikeuksia, koska Cheseldin on monen eri maakunnan valtias. Teidän on keksittävä jokin keino viestin lähettämiseksi minulle silloin, kun minua ja miehiäni tarvitaan siellä. Suunnitelmani on yksinkertaisesti sellainen, että Cheseldinen joukko on hajoitettava. Siitä muodostuu tämän rajaseudun vaikein tehtävä. Hänen vangitsemisensa yksinään ei voi tulla kysymykseenkään, koska häntä ei kuitenkaan voitaisi tuoda sieltä pois. Hänen tappamisestaankaan ei olisi juuri suurempaa hyötyä, koska hänen valitut apulaisensa, joiden kanssa hän työskentelee, ovat yhtä vaarallisia yhteiskunnalle kuin hänkin. Meidän on tapettava tai vangittava kaikki nämä kuuluisat rosvot ja sitten hajoitettava muu joukko. Niiden hakeminen, jotenkin niiden keskuuteen pääseminen ja ansanne virittäminen meidän vahtien avuksi, kas siinä, duane, on minun teiltä vaatimani palvelus ja Jumala yksin tietää, kuinka vaikea se on. Olen jo suostunut siihen, vastasi duane. Toimenne tulee olemaan salainen. Olette nyt palvelukseeni pestautunut vartija mutta ei kukaan muu kuin ne muutamat, joille luulen voivani sen ilmoittaa, saa tietää sitä, ennen kuin aloitamme työn. Olette yksinkertaisesti book duane siihen asti kuin tarkoituksellemme soveltuu ilmaista Texasille, että olettekin vartija. Näette, ettei tässä paperissa ole mitään päivämäärää. Kukaan ei saa milloinkaan varmasti tietää, milloin ryhdytte palvelukseen. Ehkä voimme saada sen näyttämään siltä, että te koko tahi ainakin melkein koko henkipattoaikanne olette tehnyt valtiolle korvaamattomia palveluksia. Uskon asioiden vihdoin kääntyvän niin. Mäknelly keskeytti hetkiseksi nopean puheensa, pureskeli sikariaan, rypisti synkästi kulmiaan ja jatkoi, ei kukaan mies täällä rajaseudulla ymmärrä niin hyvin kuin te tämän palveluksen kuolettavaa laatua. Siinä on vain yksi mahdollisuus tuhannesta, ettei teitä tapeta. Ja uskallan väittää, ettei kellään muulla kuin teillä ole tähän toimeen minkäänlaisia mahdollisuuksia. Maineenne on levinnyt laajalle henkipattojen keskuudessa. Ehkä se rohkeutenne ja ampumistaitonne auttavat teitä onnistumaan tehtävässänne. Toivon ainakin niin. Mutta on hyvin luultavaa, ette milloinkaan palaa sieltä takaisin. Se ei olekaan pääasia, sanoi Duane. Mutta siinä tapauksessa, että minut tapetaan siellä, pyydän. Jättäkää se minun huolekseni, keskeytti kapteeni Mäknelly. Sukulaisenne saavat heti kuulla armahduksestanne ja vartijaksi pestautumisestanne. Jos menetätte henkenne siellä, pesen nimenne puhtaaksi häpeästä, sen palveluksen olen teille velkaa. Saatte olla aivan varma siitä. Olen tyytyväinen, vastasi Duane. Niin paljon en ikinä olisi uskaltanut toivoakaan. No se siis on sovittu. Annan teille rahaa kuluihin. Lähdette matkalle niin pian kuin haluatte, kuta pikemmin, sitä parempi. Aion ajatella vielä muita ehdotuksia ja erittäinkin sitä, kuinka voitte päästä yhteyteen kanssani. Vielä kauan aikaa sen jälkeen kuin valot oli sammutettu ja nuotioiden ympärillä istuvien miesten hiljainen puheensorina lakanut kuulumasta Duane makasi valveillaan tuijottaen pimeään ja ihmetellen päivän kummallisia tapahtumia. Hän oli nöyrä ja kiitollinen sielunsa syvimpiä sopukoita myöten. Raskas ja musertava taakka oli nostettu pois hänen sydämeltään. Hän ryhtyi mielellään tähän vaaralliseen tehtävään sen miehen auttamiseksi, joka oli pelastanut hänet. Äidin, siskon, Jim Enon, kodin ja kaikkien vanhojen ystävien muisto palasi nyt syöksähtäen hänen mieleensä ensi kerran vuosikausiin, hänen voidessa onnellisena vajota näihin muisteluksiin. Hänen heille aiheuttamansa häpeä tulisi nyt haihtumaan, ja sen valossa katseltuina tuntuivat hänen kulunut tuhlattu elämänsä ja sen mahdollinen surullinen loppu tulevassa palveluksessa, kuin sovitukseksi kaikesta menneestä, nyt erilaisilta. Ja kun hän lepäsi siinä lähestyvän unen vihdoin himmentäessä hänen ajatustensa vilkkauden suurella salaperäisyydellään, liiteli varjoisia kasvoja hänen ympärillään pimeässä ahdistaen häntä samoin kuin häntä aina ennenkin oli ahdistettu. Hänen herätessään oli jo kirkas päivä. McNally huusi häntä aamiaiselle. Ulkoa kuului miesten ääniä, tulen rätinää, hevosten korskahtelua ja kuopimista ja koirien haukuntaa. Duane pujahti pois huopien välistä ja oikein nautti saadessaan käyttää hyväkseen saippuaa, pyyheliinaa, partaveista ja harjaa, jotka oli asetettu hänen läheisyyteensä lavitsalle ja jotka ovat ylellisyystä varoita matkustavalle henkipatolle hänen kuvastimessa näkemänsä kasvot olivat yhtä oudot kuin menneisyys, jota hän oli koettanut muistella. Sitten hän käveli ovelle mennen ulos. Vartijat olivat kokoontuneet maahan levitetyn tervavaatteen ympärille syömään aamiaistaan. Miehet, sanoi McNelly, tervehtikää Buk Duanea. Hän on pestautunut salaiseen vartijapalvelukseen minulle, sellaiseen palvelukseen, mikä ehkä piankin panee teidät kaikki hyppimään riemusta. Mutta muistakaa vaieta asiasta. Vartijat hämmästyttivät Duonen jyrisevällä tervehdyksellään, minkä lämmön hän hetkisen kuluttua huomasi jakautuneen hänen heihin liittymisen aiheuttaman ylpeyden ja sen kiikon välillä, jonka kapteenin vihjaus heidän pääsemisestään tärkeään tehtävään oli herättänyt. He olivat iloisia hurjia miehiä, juuri niin vakavia, että he tervehdyksessään voivat näyttää Duanelle kunnioituksensa ja hyväksymisensä, unhottamatta silti hänen yksinäisenä sutena hankkimaansa mainetta. Kun hän istuutui ympyrään tullen nyt yhdeksi heistä, joutui hän ylevän ja kohottavan tunteen valtaan. Aterian jälkeen vei kapteeni McNelly Duanen syrjään. Tässä on rahat koettakaa tulla näillä toimeen niin kauan kuin suinkin. Ratsastakaa suoraan El Pasoon, vakoilkaa siellä ja koettakaa saada selville asioita. Matkustakaa sitten Valentineen. Se sijaitsee joen lähettyvillä eikä sieltä ole kuin noin 50 penikulmaa Rimrokin päähän. Jossakin sielläpäin on Cheseldinen linnoitus. Siellä on tuo Fardalen niminen kaupunkikin mutta hän ei piileskele aina vuoristossakaan, pakenee sinne vain jonkun uhkarohkean ryöstöretken ja rosvoamisen jälkeen. Hänellä on vallassaan muutamia rajakyliä tahine pelkäävät häntä, ja juuri nuo paikat meidän pitää saada selville, erittäinkin fäydei. Kirjoittakaa minulle ja osoittakaa kirjeenne Austinin apulaiselle. Minun ei tarvinne varoittaa teitä olemaan varovainen, kun panette kirjeenne postiin ratsastakaa sata tai parikin sataa penikulmaa, tahi jos se on välttämätöntä, ratsastakaa suoraan El Pasoon. Mäknelly keskeytti kuin olisi hän puhunut loppuun, ja silloin Duane nousi. Lähden heti matkalle, sanoi hän ojentain kätensä kapteenille. Toivoisin, tahtoisin kiittää teitä. Hitto vieköön, mies, älkää kiittäkö minua. Vastasi Mäknel puristaen ojennettua kättä. Olen lähettänyt paljon hyviä miehiä kuolemaan ja ehkä teidänkin kohtalonne muodostuu samanlaiseksi. Mutta teillä on yksi mahdollisuus tuhannesta, kuten jo olen sanonut. Ja taivaan nimessä en tahtoisi nyt olla Cheseldin enkä kukaan muukaan mies, jota te lähdette hakemaan. En sano teille jäähyväisiä, vaan näkemiin, Duane. Toivokaamme kohtaavamme toisemme jälleen.